Laulu tulipunaisesta kukasta luku 1 Tämä on Librivox-äänite. Kaikki Librivox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi mene osoitteeseen librivox.org. Laulu tulipunaisesta kukasta kirjoittanut Johannes Linnankoski osa 1 luku 1 Metsänneito Iltapäivän aurinko oli vieraisilla metsäisen kukkulan rinteellä. Loitomille puiden lomitse kättä pisti tai silmää vilkutti, lähimmät lämpimään syliinsä otti. Koko rinne riemuitsi. Suvituuli kertoi tarinoitaan etelän mailta, kuinka siellä puut ovat kumman pitkät, kuinka metsä katveikas, lämpöä maassa, välkettä puussa, ihmiset tummat kuin varjot tuulta silmän tuikkeessa. Koko metsä korviaan heristi. Känki istahti punakukkaisimman kuusen oksalle, punaisimman tertun viereen. On mitä on, kukahti hän, mutta ei missään niin rinta riemahda, eikä sävel heläjä kuin Pohjolan keväisessä metsässä. Koko kukkula päätään nyökäytti. Rinteen keskellä kajasti pieni aukea, jossa vaaleanharmaita kuusen runkoja maassa makasi. Sylitysten, päälletysten, äsken katkaistut punakukkaiset latvat vielä värähdellen. Puun rungolla istui nuorukainen. Hän oli pitkä ja solakka kuin vastakaatamaansa kuuset. Hattunsa keinuili kuusen lehvällä ja takkinsa ja liivinsä riippuivat kuivuneessa oksan Valkoisen paidan avatusta aukeamasta paistoi ruskea voimakas rinta ja kyynärpäihin saakka käärityt hihat paljastivat lujat päivettyneet käsivarret. Hän istui hiukan etukumarassa ja katseli oikeata käsivarttaan. Koukisti sitä ja ojensi taasen, tarkastellen kuinka lihakset paisuivat ja jänteet nahkan alla voimakkaasti jännittyivät. Nuorukainen hymyili. Hän tarttui vieressään olevan kirveen ponteen. Kohotti sen ilmaan suoralla kädellä piti niin hetkisen ojona ja heilautti lopuksi pari kertaa leikiten ilmassa. Nuorukainen hymyili uudelleen. Viisi kolmatta niitä jo tuossa makaa, eikä kirves paina vielä vähääkään. Käki kukahti. Nuorukainen katsoi ylös kukkulan rintaan. Kummallinen kevät, ajatteli hän edelleen. Ei ikänä ole kuuset niin tulipunaisina kukkineet, eikä männyt niin ylenmäärin kerkkiä työntäneet. Ei koskaan puro niin riemahdellen hypähdellyt, eikä käki niin myötänään kukkunut. Koko luonto on kuin lumottu. En ihmettelisi, vaikka näkisin metsän väkeä tänään puiden välissä vilkkavan. Hän istui hetkisen pääkäden varassa. Kertovat, etteivät ne enää näyttäydy. Iso isä oli vielä itse nähnyt, ovat tulleet aroiksi ja kaihtelijaksi sen jälkeen, kun alettiin metsiä raastaa. Trui mansikki, trui mustikki, trui piikain, ilta jo ois. Se tuli jostain kukkulan takaa, ja se soi kuin hopea tiuku talvisella metsätiellä. Nuorukaisen sydän hypähti. Hän ponnahti pystyyn ja kallisti he ääntä kohti. Kuunteli hetkisen henkeään vetämättä, mutta ei kuullut muuta kuin oman sydämensä kiivaan tykinnän. Nuorukainen astui pari nopeata askelta eteenpäin. Tuleekohan se tänne vai... Trui tähdikki, trui tistikki, trui tyttöön, tulkaa jo pois! Se helähti aivan läheltä, kukkulan toiselta puolelta. Hän tulee, hän tulee tänne, Nuorukainen riensi muutamia askeleita ylöspäin ääntä kohti, mutta hämmästyi omaan kiihkeyttään, astui takaperin ja jäi seisomaan, silmä kukkulan lakeen tähdättynä. Jotakin kellervää pilkisti honkien välistä. Kellervää, jota tuuli liehutteli ja jonka seasta loisti sininen nauha. Kellervän alta ilmausi vaalea pusero, hoikat vyötäiset ja hetken päästä sininen hame neito. Tyttö seisoi kukkulan laella syrjin nuorukaiseen. Hän varjosti kädellään silmiään, huhuili taasen ja alkoi astua hiukan toisaanne viettävää rinteen syrjää alaspäin. Nuorukainen ei tiennyt mitä tehdä. Hän miltei juoksi muutamia askeleita tyttöön päin, ponnahti notkeasti erälle rungolle, kohotti kätensä kahden puolen suuta ja aikoi huhuta. Mutta kädet laskeutuivat äkkiä ja hän seisoi hetkisen neuvotonna. Hypähti sitten alas, tarttui kirveeseen, nousi jälleen rungolle ja katsoi kiinteästi tyttöön. Tyttö kulki hiljalleen suuntaansa. Tuohon suureen honkaan saakka minä odotan, mutta ellei hän sitä ennen huomaa, niin kalkautan kirveelläni puun kylkeen. Tyttö kulki suuntaansa. Kirves kohoutui. Truimansi! Tyttö kääntyi huhutessaan. Huomasi nuorukaisen, säpsähti, punehtui ja seisattui paikkaansa. Olavi? Annikki! Hän hypähti alas ja riensi nopeasti tyttöä kohti. Tyttökin läheni. Sinäkö täällä? Etkä virka mitään. Aivan säikäytit. Ajoinhan minä virkkoa, mutta en kerjennyt. He kättelivät, lämpimästi, toverillisesti. Katsoppas, alkoi nuorukainen innostuneesti puhella. Eikös tämä ole niin kuin linna, tapion linna, ja minä olen sen isäntä. Ja sinä olet metsänneitonen, joka tulet vieraisille. Sinulla on pihkan tuoksua vaatteissasi ja koivunlehden lemua hiuksissasi, ja sinä soitat simapillillä tullessasi. Tyttö katsoi hämmästyneenä. Mitäs sinä nyt, mistä sinä tuommoista? Nuorukainen kävi hämilleen, tietämättä miksi. Metsä sellaista puhelee, sanoi hän kuin selittäen. Mutta nyt sinun pitää tulla minun linnaani, aivan sisälle saakka. He astuivat hakkauksen keskelle. Ihan yksinäsikö sinä nuo kaikki olet kaatanut, Lämmin katse sattui nuorukaisen ahavoituneeseen kaulaan ja voimakkaisiin hartioihin. Oletpa sinä vahva. Nuorukainen kiirehti askeleitaan. Katsoppas, täällä on linnan perä. Ja tämä tässä on peräpenkki, eikö se ole komea? Ja tämä on sivupenkki. Vieras istuu aina peräpenkille. Ja isäntä, nauroi tyttö, sivupenkille tietysti he katsahtivat toisiinsa hymyillen. Istuutuivat sitten kahden ristiin kaatuneen rungon kulmaukseen, kumpikin rungolleen vastakkain. Ja eikös tätä ole hiukan koristeltukin? Vehreillä havuilla ja punaisilla kuusenkukilla. On, on. Tämä on oikea linna. Siitä onkin jo kaksi vuotta, kun me olemme viimeksi puhelleet. Ja nyt me tapaamme toisemme linnassa. Niin, emme me tosiaankaan ole usein toisiamme tavanneet, puhui nuorukainen, vieno jälleen muistelun väre äänessä. Me, jotka ennen oleskelimme kesäkaudet yksissä. Muistatko, kun sinä olit ison talon emäntänä? Ja sinulla oli viisi kolmatta lypsävää navetassa ja lampaita ainakin yhtä paljon kuin Jaakopilla viimeisen palvelusvuotensa lopussa. Oi muistan, muistan. Tytön sininen katse sädehti ja kaksi raikasta naurua kiisi kilpaa kukkulan rinnettä ylös. Metsä havahtui haaveiluistaan ja kallistausi kuuntelemaan tarinoita ihmislasten talosilla olosta. Ja muistatko sitä suurta lumisotaa koulusta palatessa? Kuinka sinun tukkasi ja lettisi oli aivan yhtenä lumisykeränä ja minä sen sitten avasin, muistatko? Ja letitin uudelleen keskellä maantietä, muistatko? Ja letitit aivan hassusti niin, että kaikki nauroivat. Puut iskivät toisilleen silmää. Sellaisia tarinoita he eivät olleet ikänä kuulleet. Ja rippikouluaika, puheli tyttö lämpimästi. En unohda koskaan noita kauniita kesäpäiviä, kirkkopihan varjoisia koivuja ja puut nyökäyttivät toisilleen päätä. He olivat ennen kuulleet vain kellon soiton ja huuhkain kallion vanhan hongan arveluita ristillä varustetusta talosta. Nyt he saivat kuulla ihmislasten itsensä kertovan, mitä siellä tehtiin. Ja sinusta on sen jälkeen soljahtanut tuommoinen suuri tyttö. Tuntuu niin omituiselta, kuin olisit sama, etkä kuitenkaan sama. Entä sinä? Tytön sinisessä katseessa leikki suvilehdon leppeys. Tuommoinen pitkä hongankaataja puhe katkesi. Puut kallistautuivat, odottaen, henkeään pidättäen. Nuorukaisen rinnassa läikähti lämmin laine. Se huuhtasi kuin kesäinen aalto ennen koskematonta rantahiekkaa. Tytön pääliina oli valahtanut maahan. Nuorukainen kumartui ja ojensi sen hänelle. Heidän sormensa koskettivat toisiaan ohuen liinan läpi. Kuuma värähdys kiisi nuorukaisen päästä jalkoihin. Hän tarttui äkisti tytön molempiin käsiin ja katsoi häntä tulisesti silmiin. Annikki, kuiskasi hän. Aikoi sanoa sitä, mitä veri sykähteli, mutta sai esiin ainoastaan uuden, kysyvän, tukahtuneen, Annikki. Tytön poskille oli kohonnut vienopunerrus, mutta hän katsoi nuorukaiseen tyynesti ja avonaisesti. Lämmin käden puristus oli vastaus. Enemmän kuin kenestäkään muusta, jatkoi nuorukainen kiihkeästi. Uusi puristus, ensimmäistä kiinteämpi. Nuorukainen iloitsi, mutta tunsi itsensä edelleenkin rauhattomaksi ja hämmentyneeksi. Hän olisi tahtonut sanoa jotakin. Lämmintä ja kuohuvaa. Tai tehdä jotakin. Heittäytyä maahan hänen eteensä. Kietoa kätensä hänen polviensa ympäri, mitä tahansa. Vaan hän ei uskaltanut. Mutta sitten hänen katseensa sattui vieressä olevaan kuusen latvaan. Hän irrotti toisen kätensä ja taittoi pienen tulipunaisen kukkatertun. Etkö ottaisi tätä? Muistoksi, että olet käynyt Tapion linnassa. Olavin linnassa, nauroi tyttö. Se oli kuin vapautuksen sana. He katsoivat toisiaan hymyillen ja nauroivat niin, että metsä raikui. Nuorukainen siirtyi tytön viereen ja alkoi kiinnittää kuusen hänen rintaansa. Mutta kumartuessa koskettivat hänen hiuksensa tytön kiharoihin. Se tuntui ensin kuin vieno, salainen hyväily, jota hän ei uskaltanut itsekään todeksi uskoa, mutta sitten se meni kuin kuuma ilmavirta hänen lävitsensä ja pysähtyi polttavina kipeninä suoniin, niin kuin hengitys olisi lakannut ja sydän tahtonut hypätä rinnasta. Hän kiersi äkkiä molemmat kätensä tytön ympärille ja vetäsi hänet syliinsä. Tyttö karahti punaiseksi. Hän ei vastustanut, vaan kätki hämillään kasvonsa pojan olkapäätä vasten. Nuorukainen puristi häntä yhä lujemmin itseensä. Hän tunsi tytön veren kuumotuksen, ohuen puseron läpi rintaansa vasten. Hän huumautui, ja hänet valtasi äkkiä pakottava pahan tuntemus. Ikään kuin hän olisi kuristumaisillaan, ja hänen pitäisi tehdä joku kiivas liike, voidakseen taasen hengittää. Pyötäisille soljunut vasen käsi puristausi kuumeisesti ja hän kohotti oikealla tyttöä leuvasta. Annikki, kuiskasivat hänen lähenevät huulensa. Yksi ainoa. Tyttö kohotti väistäen päätään ja katsoi hämmästyneenä. Kuinka voit minulta semmoista tahtoa? Tiedät hän, ettei se ole oikein. Sinä et pidä minusta niin paljon kuin olet sanonut, vuohahti nuorukainen, kuin lupauksen rikkomisesta syyttäen. Tyttö purskahti itkuun, ja hänen hennot hartiansa värisivät liikutuksesta. Irtautunut kukkaterttu vierähti maahan. Minun kukkaterttuni, nyyhkyhti tyttö. Häpeän häivelleensi nuorukaisen poskille. Hänen kätensä irtautuivat syleilystä, kuin iskun herpaisemina. Ja hän antoi tytön soljua viereensä. Tyttö yhä värisi. Nuorukainen katseli neuvotonna kuin pahan tekijä, joka ei ollut tahtonut pahaa tehdä. Annikki, hän sanoi rukoilevalla äänellä, Anna minulle anteeksi Annikki, en minä tiedä itsekään, mikä minuun tuli. Jos tietäisit, kuinka minun mieleni on pahaa. Tyttö kohotti vaipuneen päänsä ja hymyili kyynelten lävitse tiesinhän minä, että sinä voi olla paha minua kohtaan. Ja oletko taas niin kuin ennenkin, niin kuin ei mitään semmoista olisi koskaan ollut, oletko? Hän etsi tytön kättä ja katsetta ja löysi molemmat. Saanko panna tämän jälleen rintaasi, kysyi hän arasti, nostain kuusentertun maasta. Tyttö hymyili, kuusentertu hymyili. Ja sitten minun täytyykin heti lähteä, Äiti odottaa lehmiä. Nytkö jo? He nousivat ja nuorukainen kiinnitti kuusentertun tytön rintaan. Kuinka sinä olet hyvä, sanoi hän tuntien sanomatonta iloa ja kiitollisuutta. Ja sinä, hyvästi Olavi, hyvästi metsänneito. Nuorukainen seisoi hakkauksen keskellä ja katseli niin kauan kuin tyttöä vähääkään näkyi. Tyttö kääntyi vielä kerran kuusen terttu paloi kuin iltarusko vaalean puseropilven keskellä. Tänään minä en kaada enää ainoatakaan puuta, sanoi nuorukainen, istuutuen rungolle pääkäsien varaan. Luku yksi päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku kaksi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Kaselli Heilani on kuin mansikka, mansikka, mansikka. Häntä nyt tahdon tanssittaa, tanssittaa. Se tuli kuin tervehdys kylän yhteisen kisakentän laelta. Kiiri tanssien kentän rinnettä astuvaa olavia vastaan. Kohotti jalkaa ja vaati askeleet tahtiin. Kentän taustalla kasvavat puutkin näyttivät huojuvan tahdissa. Tyttöjen hennot kesähameet hulmuilivat, ja siellä täällä vilahti heleävärinen lettinauha. Piiriin, Olavi, piiriin! Joku tytöistä avasi piirin ja ojensi Olaville kätensä. Heilani on kuin mustikka, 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 eikä hän muita muistakkaan, muistakkaan. Eikä hän paljon painakkaan, painakkaan, Kertasi piirin keskellä tytön kanssa pyörivä poika, omin sanoin veitikkamaisesti, tarttui äkkiä molemmin käsin tyttöä vyötäisiin ja heilautti hänet korkealle ilmaan. Tyttö kirkasi, mutta muut nauroivat, että ilma helisi. Se oli semmoinen sunnuntai ilo ilmassa. Kaikki olivat kuin kevään juovuttamat. Kisakentän viereinen joenlahdelma karehti ja ilma väreili keväistä lämpöä. Karkelon tahti oli kiihtynyt miltei hypyksi. Poikien hautut olivat työntyneet takaraivoon ja hiki helmeili otsalla. Tyttöjen pohvet kohoilivat, silmät säihkyivät ja naurukuoppaset värehtivät. Heilani on kuin puolukka, puolukka, puolukka. Eikä hän minusta luovukkaan, luovukkaan. Eikä hän paljon painakkaan, painakkaan, kertasivat pojat äskeistä leikkiä jatkaakseen mutta tyttö oli varuillaan. Poika kohotti, tyttö lyykistäysi, ja siitä syntyi niin hassunkurinen liike, että nauru remahti askeistakin äänekkäämpänä. Eipä se puolukka noussutkaan, noussutkaan, lauloivat tytöt veikistellen, minkä naurultaan kykenivät. Eikä jo heretä tästä leikistä, se alkaa käydä liian lämpimäksi, ehdotti joku. Käydään leskisille, niin saadaan välillä levähtää. Hyvä on, hyvä on. Tässä on minun parini. Piiri hajautui ja järjestäysi samassa tuokiossa pitkäksi leskenjuoksuriviksi. Minäkö sen leskeksi jäin? Yhtä kaikki, pian tästä suruvuodesta päästään. Viimeinen pari ulos. Parikkaat villistivät kumpikin puoleltaan, leski kirmasi keskeltä. Paikka olikin kuin leskenjuoksukentäksi luotu, loivaa viettoa sekä eteen että sivuille. Leskellä oli tiukat paikat, sillä parikkaat olivat yksi tuumaisia. Ne jo kaarsivat kaukaa yhteen. He hei, lisäpäs höyryä sinä leskimies, nauroivat katsojat. Ja leski lisäsi, vihkasi parikkaiden yhtymäkohtaan niin, että tannertömisi. Ja ennetti paraiksi. Tyttö pyörsi ympäri, sujahti vasempaan. Ja poltalti takakaareen, mutta otti liian pienen kaaren ja joutui kiinni. Ympäri käydään, yhteen tullaan. Leikkiä jatkettiin yhä yltyvällä rattoisuudella. Se oli semmoinen tuuli tänään, että kaikki huvitti. Jokainen hiukankaan harvinaisempi käänne, väistö ja pyörös otettiin raikuvalla riemulla vastaan. Nyt oli Olavi Leskenä. Hän seisoi lähtövalmiina rivin edessä ja katsoi pälyen sivuilleen. Viimeinen pari. Se oli epätasainen pari. Poika paksu vahvenhartiainen savenkääntäjä. Tyttö pieni, solakka, tuskin 17 korvilla. Poika puoleltaan pemisti suurta, rehtiä kyntömiehen kaarrosta. Tyttö suikasi kuin kärppä, miltei suoraan ohitse, jotta punainen pusero vilahti ja auvennut letinpää lehahti koholle ilmaan. Olavi poltalti jälessä. Sillä lailla, sillä lailla, huudettiin joukosta. Tyttö juoksi ensin kotvan suoraan, eikä Olavi päässyt paljonkaan lähemmäksi. Mutta sitten alkoi tyttö kaartaa kentän poikki. Olavi oijusti, lisäsi vauhtia ja pääsi jo aivan kintereille. Nyt, nyt, kuului kentän laelta. Tyttö vilkaisi syrjäsilmällä hätäisesti taakseen. Näki takaa ajajan jo ojentavan kättään ja teki äkkikäännöksen. Humahdus. Olavi suikahti nurmikolle suulleen. Tytön silmät välähtivät veitikkamaisesti, Kisapaikalta helähti raikas nauru. Se nauru olisi Olavia harmittanut, mutta hän oli tytön kääntyessä nähnyt jotain muuta. Jumala, sellaiset silmät! Kuinka minä en ole niitä ennen huomannut? Hän kapsahti, kuin raketti ylös, ja nyt uudelleen peräkanaa kentän poikki. Ahvenhartiainen laidallaan teki toivottomia kaarroksia. Älä suotta pälöillekään, huudettiin hänelle. Kyllä se sen nyt vie! Ahven hartiainen pysähtyi ja jäi levollisena odottamaan. Mutta kentän toisella laidalla oli kiista kiihkeimmillään. Olavi oli yhä lähentynyt ja päätti itsekseen. Nyt minä sinut otan. Kaarratta ylös tai alaspäin. Tyttö huomasi vaaran ja kaarsi alaspäin. Mutta kääntyessä irtausi ulomman jalan kenkä ja lensi korkeassa kaaressa ilmaan. Kisakentältä remahti raikuva riemuhuuto. Tyttö pysähtyi neuvottomana. Olavi unohti takaa ajon ja katsoi vain kenkään. Juoksi sitten äkkiä muutamia askeleita ja otti putoavan kengän koppina ilmasta. Uusi, entistä valtavampi riemuhuuto kisapaikalta. Se se oli, sillä lailla, sillä lailla. Älä antaa, älä antaa, kengätönnäkään, kiihottivat tytöt. Tyttö puhalti he uudelleen juoksuun. Olavi kenkä kädessä. Sitä kelpasi katsella. Se ei ollut enää tavallista leskenjuoksua. Se oli kiistaa voitosta tai tappiosta. Kiistaa, joka kiihdytti katselijoitakin ja jakoi ne kahteen puolueeseen. Tyttö kiisi kuin sukkula. Solakka varsi oli sirossa kaaressa ja pää uljaasti koholla. Letti oli auvennut kokonaan ja hajautunut tukka hulmuili kuin vaalea harja pitkällä jälessä. Punainen sukka vilahti tuon tuostakin helman alta. Eikä se ollut Olavistakaan enää tavallista leskenjuoksua. Nyt ei ollut kysymys vain parikkaan saavuttamisesta, vaan nuoren villivarsan kesyttämisestä. Tulisilmäisen, vaaleaharjaisen, punasukkajalkaisen villivarsan. He saapuivat kentän vasempaan laitaan. Juoksijain väliä oli enää vain sylen verran. Vihdoinkin, ajatteli Olavi, pitäen varalla milloin tyttö kaartaisi ylöspäin vaan tyttöpä kääntyi taasenkin alaspäin. Ja siinä käänteessä näki Olavi semmoista, jota hän ei ollut koskaan ennen nähnyt. Tytön lantion kaarroksen, notkain vyötäisten taivahduksen ja pään sorean heilahduksen taaksepäin. Hän oli niin lähellä, että tytön hiukset hulmahtivat aivan hänen kasvojensa editse. Hän ei tiennyt varmaan sattuivatko ne, vai ilmako se vain poskille värähti. Ja tytön silmistä pilkahti säihkyvä sädekimppu, joka ilkamoi, kutsui ja kiihotti. Kaselli välähti Olavin mieleen. Kuva jostakin ennen lukemastaan kirjasta. Kasellin silmät, kasellin sorjajuoksu. Kaselli pääsi häneltä ääneen kuin voiton huuto, ja hän kiisi kuin hurja jälessä. Tyttö kirmasi vinosti kentän toisessa päässä olevan pienen kummun rinnettä ylös. Kas, kas, kuului kisapaikalta. Sepä jäniksen ajoa. Punainen sukka vilahti kummun laella. Kaselli katosi sen taakse, metsästä ja jälessä. Loppukiista oli lyhyt. Tyttö oli jo väsähtänyt ja oli tahallaan juossut kummun yli, päästäkseen kaikkien nähden tappaamasta. Olavi kiisi kuin vimmattu rinnettä alas. Tyttö katsahti taaksepäin, väisti vielä vaistomaisesti vartalollaan. Mutta tunsi samassa Olavin molempien käsien tarttuvan ympärilleen. Kaselli, huusi nuorukainen voitonriemuisesti. Mutta vauhti oli liian ankara. He kadottivat tasapainonsa ja kaatuivat molemmat yhdessä, silmä silmään uponneena. Ja vierähtivät vielä kerran nurmella ympäri. Se oli kuin unen näköä Olavista. Hän ei tiennyt, miten tuo kaikki oli tapahtunut. Hän tunsi vain, että tyttö lepäsi miltei poikittain hänen rinnoillaan, ja että hänen valtoimat hiuksensa olivat valahtaneet hänen kasvoilleen, ja tuntuivat ikään kuin hyväilevän häntä kiihkeän ponnistuksen palkkioksi, ja ne olivat vähällä hänet tukehuttaa. Hän katsoi katsomistaan tytön hehkuviin kasvoihin ja noihin ihmeteltäviin kasellin silmiin, pitäen yhä hänen ympäriltään samalla otteella, mikä oli kaatuessa ollut. Hän olisi tahtonut ummistaa silmänsä ja uneksia, kaatumisesta ja kasellin silmistä. Mutta hyvä ihme, muut odottavat. He katsahtivat toisiinsa hätääntyneinä ja irtausivat, mutta olivat niin hämillään, että tuskin kykenivät nousemaan. Olavi vihdoin haki kaatuessa syrjään lentäneen kengän ja ojensi sen tytölle. Pane pian jalkaasi, sitten lähdetään. Tyttö pani mutta oli vieläkin niin hämillään, että jäi siihen paikkaansa seisomaan. Harmin puna lensi Olavin kasvoille. Häntä harmitti oma hämmennyksensä ja häntä harmitti tytön saamattomuus. Tule, sanoi hän käskevin katsein ja ojensi käteensä, juostaan. Heidät otettiin hurraa huudolla vastaan, kun he juoksivat käsikkäin kummun rinnettä alas. Mutta kisapaikkaa lähetessä valtasi Olavin uudelleen hämmennys, hänen piti suorastaan purra hammasta näyttääkseen levolliselta. Hyvin juostu, hyvin juostu, huudettiin joka taholta. Oh oh, Olavi, kengän sait ja kengän pitäjänkin, mutta kylläpä punotatkin. Vähemmästäkin, sai Olavi vaivoin esiin puristetuksi. Viimeinen pari ulos. Ei ei, ei pilata sellaista juoksua, ei semmoista saa joka päivä nähdä. Oikein, jo tätä riittääkin kerrakseen. Olavin silmä loisti ja hän vilkaisi salavihkaa hymyillen kaselliin. Mutta me tahdomme vielä hiukan pyöriä ennen kuin erotaan, sanoivat tytöt. Ka pyöritään. Mitä nuo tähdet merkitsee, jota meidän kohdalla on kaksi, että tyttö ja poika toisilleen on tullut jo rakkahaksi? Onpa se kaunis laulu, ajatteli Olavi ja puristi tietämättään rinnallaan astuvan kasellin kättä. Tyttö otti kiinteämmän otteen. Samassa joku vei Olavin piirin keskelle. Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on neljä? Omalle tytölle kättä annan ja muille käännän seljän. Enpäs minä noitakaan sanoja ole ennen huomannut, jatkoi Olavi mietteitään, ojentaen kasellille kätensä. Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on viisi? Toivon on loimet ja kaihon kuteet ja lemmenlangasta niisi olkoon vaikka kultalangasta, sanoi joku nauroen, mutta kyllä ainakin meidän pitkämatkaisempien pitää jo lähteä. Ei mitään eri seuraisuutta, yhdessä sitä lähdetään kun lähdetään, mutta sitä ennen vielä pieni loppupyörähdys. Enkä mä sinusta eroais, en eroais, vaikka kivet kiljuis, maa halkeis, puut puhkeis, meri mustaksi muuttuisi, en eroais, en eroais. Mutta erota sitä nyt pitää, vaikka itku pääsisi, Hyvästi, hyvästi. Eri haaroille erkanevat kattelivat toisiaan hyvästiksi. Olavi aikoi juuri lähetä tyttöparvea, mutta samalla hänen edessään seisoi syvä, avonainen sininen katse, metsänneito. Se katse oli tyyni ja rauhallinen, niin kuin ennenkin, mutta siinä oli samalla jotain muutakin, joka tunki naskalina Olavin lävitse. Hän tunsi itsensä syylliseksi ja kavahti kalpeaksi kuin palttina. Ei voinut astua askelta eteen eikä taakse. Tunsi vain kuinka sininen katse yhä tähtäsi häneen. Mutta siihenkään hänen ei sopinut jäädä seisomaan. Hän kohotti arasti katseensa metsänneitoa kohti, mutta se sattuikin hiukan syrjään ja kohtasi erään toisen silmaparin. Sekin katsoi häneen, kysyen, ihmetellen. Ja sitten siitä tulvahti sellainen kimppu kirkkaita säihkyviä säteitä, että kaikki muu soentui hänen ympärillään, ja veri syöksähti jälleen, kuumottaen poskille. Hyvästi, hän kohotti koko tyttöparvelle yhteisesti hattuaan ja kääntyi selin. Nuoriso hajausi kukin suunnalleen. Enkä mä sinusta eroais, en eroais, kuului kotiin menevien messakulman poikien laulu joen toiselta puolelta kun Olavi astui kotipellon rinnettä ylös. En eroais, en eroais, toisti Olavi hyräillen. Outo päättäväinen, miltei hurjan riemukas ilme kasvoillaan. Luku kaksi päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku kolme. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Äidin katse Kevät yön hämärä oli astunut tupaan ja istuutunut peräpenkille. Kaikki oli hiljaista. Onko se siinä taasen? kysyivät suuren astiakaapin hyllyillä etunojossa lepäävät lautaset, sillä ne olivat ylemmillä hyllyillä ja heillä oli muutenkin huonompi näkö. On! vastasivat alihyllyillä olevat lusikat surullisesti. He tarkoittivat harmaata miehen hattua, joka lepäsi hyllyn ruokakaapiksi ulkonevan alaosan kansilaudalla. Se on nyt jo toinen yö, jatkoivat lautaset. Niin on. Yöllä tulee ja yöllä menee. Ei täällä ole ennen sellaisia näkynyt, ihmettelivät taasen lautaset. Se on nyt siinä iässä, hymähti kermaastia, joka seisoi kahvilautasten takana eikä voinut mitään nähdä, mutta tiesi hyvin, mistä oli puhe. Ja poika kanssa lisäsi sokeriastia merkitsevästi. Lautaset kohauttivat paheksuen olkapäitään. Kermaastia ja sokeriastia olivat tunnetut kevytmielisistä puheistaan. Sitten oltiin hetkinen vaiti. Ihmetyttää, mitä ne oikein keskenään puhelevat, virkahtivat taas lautaset. Ei tänne voi mitään kuulla, ne kuiskailevat, vastasivat lusikat. Sitten kukin painautui omiin mietteisiinsä. Voi kuinka minä sinua odotin, kuiskasi tyttö, kiertäen lämpimät käsivartensa nuorukaisen kaulaan. Minä niin pelkäsin, että jos sinä et tulekaan, että jos olisi joku este sattunut, kuinka voisi semmoista sattua? Kuka voisi minua estää sinun luoksesi tulemasta? Mutta minä en päässyt aikaisemmin. Minä en tiedä, miksi äiti oli tänä iltana niin kauan ylhäällä. Vaan jospa, aloitti tyttö, mutta kiihkeä suudelma sulki hänen huulensa. Jos tietäisit, jatkoi nuorukainen hetken päästä, kuinka minä olen sinua kaivannut ja koko päivän vain odottanut, että ilta joutuisi. Siitä asti, kun minä sinun kasellin silmäsi näin, en ole voinut muuta ajatella. Niinkö, Olavi, tyttö puristaa osilujempaan. Ja tiedätkö, mitä minä tänään ajattelin, kun olin pellolla kyntämässä? Minä ajattelin, että kun sinä olisit pieni kukka, niin minä kiinnittäisin sinut rintaani, että voisin alati sinua katsella. Taikka kun sinä olisit pieni omena, niin minä kantaisin sinua taskussani ja ottaisin sinut aina salaa esiin, puhelisin sinulle ja leikkisin sinun kanssasi, eikä kukaan tietäisi mitään. Kuinka sinä puhut kauniisti, Olavi? En minä olisi voinut uskoa, vaikka kuka olisi sanonut, että rakkaus on tällaista. Se on niin kummallista. Tiedätkö, minä tahtoisin... Mitä sinä tahtoisit? Sano. Puristaa sinut kuoliaaksi. Tällä lailla. Kumpa minä saisinkin sillä lailla kuolla. Nyt, tähän paikkaan. Ei, ei. Tukehuttaa minä sinut tahtoisin. Yhteen ainoaan loppumattomaan suudelmaan. Hämärä räpäytti silmiään ja ummisti ne hiljalleen kiinni. Niin kuin joku olisi koskettanut eteisen oveen, niin kuin se olisi liikahtanut. Kaksi päätä kohoutui, kaksi sydäntä miltei lakkasi lyömästä. Ja taas sen uudelleen, selvemmin. Niin kuin ovi olisi työnnetty selälleen. Nuorukainen kohosi istualleen. Tyttö tarttui tyrmistyneen hänen käteensä. Ja nyt jo aivan selvästi, askeleita, jotka lähenivät, raskaita, viivähtäviä askeleita, niin kuin tulia olisi ollut lopen uupunut tai epäilisi astuakko eteenpäin vai palata. Veri pakeni nuorukaisen kasvoilta. Se oli kuin uskomatonta unta, ja kuitenkin hän tunsi nuo askeleet pettämättömästi, olisi tuntenut tuhanten joukosta. Minun täytyy nyt lähteä. Hän puristi tytön kättä, niin kuin olisi tahtonut sen musertaa ja tarttui hätäisesti hattuunsa. Astiat hyllyillään vavahtivat. Nuorkainen hoiperteli ovea kohti vaistomaisesti, mitään näkemättä. Tarttui käden sijaan, mutta ei ollut voimaa apata. Sitten tuntui niin kuin hänen kuitenkin pitäisi mennä. Hänen tähteensä joka vuoteessa värisi ja vielä enemmän hänen tähteensä, joka eteisessä seisoi. Ovi avautui ja painui jälleen kiinni. Hämärässä eteisessä seisoi vanha vaimo. Hän seisoi liikkumatonna kuin patsas. Kasvot näyttivät ryppyihinsä kivettyneiltä ja katseessa kuvastui sellainen suru ja tuska, että nuorukainen tunsi lyhistyvänsä kokoon kuin raskaan painon alla. Kului hetki ja toinen. Kumpikaan ei liikahtanut. Vanhan piirteet näyttivät häipyvän ja sulavan pois. Jäljelle jäi ainoastaan katse. Se näytti äkkiä värähtävän, ja sitten ei nuorukainen nähnyt enää mitään, vaan tunsi kuuman virran tulvahtavan luomiensa lävitse. Vanha vaimo kääntyi sanaa sanomatta ja astui raskaasti portaita alas. Nuorukainen seurasi jäljessä. Vanha vaimo kulki tietä pitkin, pääpainuksissa ja kädet hervottomina sivuilla. Hän näytti tuona lyhyenä hetkenä muuttuneen isoäidiksi. Nuorukaisen olisi tehnyt mieli juosta hänen luokseen ja heittäytyä hänen eteensä maantielle polvilleen, mutta hän ei uskaltanut, eivätkä hänen jalkansa olisi totelleet. He tulivat kankaalan riihirakennuksen kohdalle. Riihenikkuna käänsi äkkiä mustan silmänsä ja katsoi kummastellen kulkijoita. Nuorukainen säpsähti ja hänen korvansa alkoivat humista. Mitä ne nuo ovat? kysyi riihenikkuna. Eikö se ole Koskelan emäntä? Ja mikä se tuo toinen on, joka kulkee pääriipuksissa jälessä? Eikö se ole hänen poikansa? Poikapa poika, virnisti leveä luuvan ikkuna koko seinän pituudelta. Koskelan poika käy kosintaretkillä, ha ha ha, ja äiti hakee kotiin. Hm, virkahti siihen riihenikkuna. Eipä sen äidin ole ennen tarvinnut poikiaan yöjalasta hakea. Olavin pää painui yhä syvempään. Vanha vaimo astui raskaasti seppälän mäkeä ylös. Mitä ne nuo yöllä kulkevat, äiti ja poika? He lähti seppälän kaivokiulu rautaisessa kahlassaan. Onko poika pahaa tehnyt? Nuorukainen tunsi tien huojahtelevan jalkais alla. Kotiportilla tuli musti vastaan, lyykistellen ja iloisesti häntiänsä heilutellen mutta sitten se painautui äkkiä nurmeen liikkumattomaksi. Miksi emäntä niin murheellinen on? Ja missä sinä olet ollut? Yöllä. Olavi käänsi päätään toisaanne ja astui varpaisillaan ohi. He olivat saapuneet portaitten eteen. Mitä? Hyrähti väkkärä pihaidan seipäässä. Se oli Olavin itsensä tekemä tuulihyrrä, poikavuosien muista, eikä sanonut muuta vaan hyrähti vielä toisen kerran mitä vanha vaimo nousi portaita ylös ei sanonut mitään eikä edes katsahtanut taakseen mutta nuorukainen astui kuitenkin hänen jälessään askel askeleelta ei olisi mieleenkään juolahtanut mennä nyt omaan kammariinsa saunarakennuksessa vanha vaimo kulki porstuan läpi perikammariin astui ikkunan luo ja lysähti hervotonna tuolille. Nuorukainen tuli jälessä, aivan lähelle, ja jäi kädessä seisomaan. Kului pitkä, äänetön hetki. Enpä minä luullut tarvitsemani koskaan näitä askeleita ottaa, sanoi vanha vaimo syvään huokaisten ja ikään kuin kauvas katsellen. Nuorukaisen polvet vavahtivat. Hän tunsi niiden aivan kuin herpoutuvan. Minä häpesin, kun sinä synnyit, sillä minä synnytin sinut vanhalla iälläni. Merkitsikö se, että minun täytyy sinun tähtesi suureksi tultuasikin hävetä? Se putosi kuin lyijypuntti, painain nuorukaisen polvilleen. Äiti, sopersi hän, eikä saanut muuta sanotuksi, vain painoi päänsä äidin helmaan ja nyyhkytti, että hartiat vavahtelivat. Äiti tunsi suuren lämmön syttyvän sydänalaansa ja soutelevan sieltä suonia myöten joka haaralle. Äiti, sanoi poika, minä lupaan, ettei sinun tarvitse enää toista kertaa minun tähteni sellaisia askeleita ottaa, ja lause katkesi. Äiti tunsi lämmön kohovan aina silmiinsä saakka, ja pyrkivän sieltä ulos. Ja? kysyi hän lempeästi. Mitä aioit vielä sanoa, poikani? Nuorkaisen otsa oli syvissä kurtuissa, niin kuin hän olisi yhä ankarasti miettinyt sitä, mitä aikoi sanoa. Mutta sitten hän nosti päättävästi päänsä ja lausui: Ja minä tahdon naida hänet. Naida! äiti tunsi jäykistyvänsä jääpuikoksi ja hengityksensä salpautuvan. Olavi, sanoi hän vapisevalla äänellä, katso minua suoraan silmiin. Onko? onko jotain huonoa jo tapahtunut, sanoi ja jäi henkeään pidättäen vastausta odottamaan. Ei, vastasi nuorukainen, katsoen avoimesti äitinsä silmiin, mutta minä rakastan häntä. Äidin kädet vavahtivat ja hän huokasi syvään, mutta hän ei puhunut pitkään aikaan mitään, vaan näytti ikään kuin taasen katselevan kauvas ja kyselevän sieltä, mitä hänen nyt pitäisi sanoa. Niin se onkin, sanoi hän vihdoin, että se on otettava, jota rakastaa. Se eikä kukaan muu. Sinä kuitenkin tiedät, ettei tähän sukuun ole vielä koskaan piikaan aitu. Ja mitä rakkauteen tulee, niin siitä asiasta sinä et tiedä vielä mitään. Nuorukaisen veri kuohahti, ja hän aikoi sanoa jotakin. Mutta näki äitinsä kasvoilla sellaisen arvokkuuden ja vanhemmuuden ilmeen että ajatus kuoleutui sanoiksi syntymättä. Mene sinä nyt maata, sanoi äiti lempeästi. Me puhumme joskus toisten näistä asioista enemmän. Luku kolme päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku neljä. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Isa ja poika Aamiainen oli syöty, väki työntyi tuvan ovesta ulos. Jäähän, Olavi, virkahti Koskelan isäntä peräpenkiltä. Olisi hiukan puhumista. Olavi tunsi korviensa kuumenevan. Hän tiesi, mistä isä tahtoi puhua, oli vain odottanut, milloin se tapahtuisi. He olivat nyt kolmen, äiti uunin luona seisoen. Istu, tömähti peräpenkiltä kylmästi. Olavi totteli. Sitten ei kuulunut kotvaan muuta kuin könniläisen harvat iskut seinällä. Minä tiedän, missä äitisi kävi yöllä. Et et sinä häpeäkään. Olavin pää painui alas. Sietäisit korvillesi. Äläkä ole kovin varma, ettet et vielä saakkin. Olavi ei uskaltanut nostaa katsettaan, mutta tunsi äänestä, että isä oli kiihtymään päin. Mitä sinä oikein aiot, jyrähti taasen peräpenkiltä. Ruveta piioille lapsia laittamaan vai? Isä, kuului uunin luota, ja äidin kasvoilla oli sellainen ilme, kuin hän pelkäisi onnettomuuden lähenevän peräpenkiltä mahti kylmä vihainen silmäys uunia kohti. Ja tuoda ne tänne, vanhen piesi ruokittaviksi. Harmin puna lensi nuorukaisen kasvoille. Hän pelkäsi veren tipahtavan poskistaan. Onko se hänen isänsä tuo, joka tuolla lailla puhuu, vai joku raaka vieras mies, joka on tunkeutunut heidän tupaansa? Ja samassa hänen sisässään alkoi myllertää outo raivoisa tunne. Hän ei oikein tiennyt, mitä se oli, mutta tunsi, kuinka se sakeni ja levisi kaikkialle. Hän kohotti päänsä ja aikoi vastata, mutta nousikin ylös, ikään kuin joku olisi häntä kädestä vetänyt ja alkoi astua ovelle päin. Minne nyt, jyrähti peräpenkiltä. Pellolle. Vai pellolle? Ääni oli sellainen, kuin se olisi tahtonut karata häntä kaulukseen. Sinä et mene minnekään, vaan vastaat ja paikalla. Sitäkö sinä aiot? Nuorukainen oli kahden vaiheilla. Vielä äsken hän oli hävennyt ja tuntenut olevansa valmis millaiseen sovitukseen tahansa, mutta nyt tuntui niin kuin kaikki olisi silmänräpäyksessä muuttunut ja hänen täytyisi iskeä vastaan sen puolesta, mikä oli viime päivinä levotonna ja salaperäisenä hänen veressään kuohunut. Hän kääntyi äkkiä ympäri ja vastasi pääkoholla ylpeästi ja varmasti. En, minä aion naida hänet. Ukon kasvot vetäytyivät ensin ivan väreisiin, mutta katsahtaessaan pojan silmiin. Hän kävi epätietoiseksi, miltä kannalta oikein asian ottaisi. Naida, ärjäisi hän ja kuuristausi eteenpäin, ikään kuin olisi äsken väärin kuullut. Niin, tuli ovelta päin taannoistakin varmemmin. Ja sitten tuntui niin kuin hänen pitäisi kostaa äsken kärsimänsä häväistys ja sekä omasta että tytön puolesta vielä kerran viskata tuolla samalla aseella, jonka tiesi teräväksi kuin partaveitsen. Ja minä nain hänet, kuului kuin salpaan menevän lukon helähdys. Nulikka räjähti peräpenkiltä kuin haavoitetun otuksen karjahdus. Ukko syöksähti tuulispäänä ovelle päin, riuhtasi ohi mennessään tukin vierestä luudan, tarttui nuorukaisen kaulukseen ja tempasi hänet lattialle polvilleen niin, että palkit tömähtivät. Kaikki kävi silmän räpäyksessä. Nulikka! kuului vielä kerran ja luuta kohosi. Mutta se huojahti samassa kuin poikki isketyin polvin. Ukko lensi pallina keskilattialta aina perälle saakka, jotta seinä jysähti niin kuin ukkonen olisi iskenyt alas. Isän valtasi kamala tunne. Hän tunsi seisovansa kuin vararikon tehnyt hovin herra torpparijoukon keskellä. Ei ollut enää valtaa tuon nulikan yli, ei isällistä eikä käsivarren voimaan perustuvaa. Ja tuo toinen oven puolella seisoi pää pystyssä, täydessä nuoruuden jäntevyydessä ja silmässä paloi uhman lieska. Könniläinen seinällä korotti äänensä ja teki painokkaita kysymyksiä, mutta kukaan ei vastannut. Vai niin, kuului vihdoin isän masentunut läähättävä ääni. Niin, karskahti oven puolelta toinen, liikutuksesta väräjävä, mutta yhä vieläkin uhkaava. Isä heitti luudan nurkkaan, astui askeleen taaksepäin ja istahti raskaasti penkille jos sinussa on minun vertani, virkahti isä hetkisen päästä, niin tiedät myöskin, mitä tämä merkitsee. Tiedän, kuului oven puolelta, minä lähden paikalla. Äiti väänsi tuskaisesti yhteen puristettuja käsiään, astui askeleen eteenpäin ja avasi suunsa jotain sanoakseen, mutta katsahti samalla molempia silmiin, ja jäykistyi kurotettuun asentoonsa katkenneen aikeen äänettömäksi ajatusviivaksi. Könniläinen seinällä korotti taasen äänensä. Minä tarkoitin sinusta jotakin, puhui kylmä ääni perältä. Mutta sinusta ei kelvannut tulla herraa eikä oppinutta miestä, vaikka päätä olisi kyllä ollut. Piti tulla muka talonpoika, ja niin heitit parin vuoden päästä kiresi nurkkaan. Mutta talonpojallakin on kirjansa ja ne kirjat sinä näyt heittävän, piikaletukan sängyn olkiin. Nuorukainen suoristausi ja silmästä tuikahti kipenöivä lieska. Jätä sanomatta, huusi isä, se on parasta. Sitten hän nousi ylös, seisoi silmänräpäyksen tuumien ja astui avoimesta kamarin ovesta sisään. Avasi kaapin ja otti sieltä jotakin. Ei koskella poikaa kerjuulle ajeta, sanoi hän ylpeästi ojentaen ottamansa poikaa kohti. Pankaa ne vaan takaisin, kuului yhtä ylpeä vastaus. Ei niillä eväillä pitkälle päästä, ellei ole parempia omasta takaa, lisäsi hän olkansa yli, kääntyen syrjin tarjoajaan. Isä pysähtyi paikkaansa ja loi pitkän katseen. Hyvä on, jos on jotain omasta takaa, sanoi hän painokkaasti, pikemmin tyytyväisenä kuin harmistuneena. Poika seisoi hetkisen mietteissään. Hyvästi, isä. Isä ei vastannut. Katseli vain kiinteästi kokoon puristettujen silmäkulmien alta. Äiti oli istuutunut penkille ikkunan pieleen. Hän istui syrjin, katse ulos käännettynä. Ikkunan penkille tipahteli kuumia pisaroita. Nuorukainen läheni hitaasti, ikään kuin kysyen. Äiti kääntyi päin. Heidän katseensa kohtasivat, ja molemmat astuivat peräkkäin ulos. Peräpenkillä istuva näki katseitten yhdynnän ja tunsi viiltävää pistosta rinnassaan. Loukkautumisen ja suuttumuksen puna ohimoille ja huulet vavahtivat, mutta hän tunsi samassa ikään kuin näkymättömän jänteen sitovan kieltänsä ja jäi lattiaan tuijottaen paikalleen istumaan. Eteisessä tarttui äiti tuskaisesti nuorukaisen käteen. Olavi. Äiti, vastasi poika liikutettuna, ja pelaten, ettei jaksaisi kauemmin itsään pidättää. Hän lisäsi kiireesti. Minä ymmärrän, äiti. Älä sano enempää. Mutta äiti tarttui hänen molempiin käsiinsä ja upotti hänen silmiinsä läpitunkevan katseen. Minun täytyy sanoa siitä, mikä jäi silloin kesken. Olavi, sinä olet isäsi poika ja te ette paljon välitä, mitä teette. Hajotatteko vai rakennatte? Ja sitten hän ikään kuin kärjistyi yhdeksi ainoaksi katseeksi ja puristausi yhdeksi ainoaksi vannottavaksi ääneksi. Älä petä ketään. Ja mitä lupaat, se täytä. Olkoon ihminen mitä säätyä tahansa. Nuorukainen puristi tuskaisesti hänen molempia käsiään, voimatta sanoa sanaakaan. Jumalan haltuun, sanoi äiti. Ääni horjahti. Älä unohda kotiasi. Palaakkun nuorukainen puristi vielä kerran ja kääntyi nopeasti. Hän tunsi, että ellei hän nyt lähde kiireesti, niin hän ei voi ensinkään lähteä. Luku neljä päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Osa kaksi. Luku viisi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Tumma tyttö. Pilvet kiisivät öisellä taivaalla. Rannan raidat katselivat editseen vierivää tummaa virtaa ja sen pinnalla hiljalleen soluvia tukkeja. Antaa tulla, huusi alhaalta pitkä voimakas koski. Kosken niskassa, rantatörmän suojassa, lekotti pieni nuotio tuli. Sen ympärillä lojuivat laskumiehet neljä luvultaan. Laskupuomi oli parahultaisesti auki. Ylhäältä tulevat tukit soluivat harvakseltaan, ennättäen suoltautua toisaalta auttamatta lävitse, eikä koski ollut ruhkannut pariin tuntiin. Laskumiehillä oli huoleton sydänyön hetki. Talonpojalla lämmin sänky ja pehmeä pumpuli peitto. Tukkipojalla turvet tuutu ja taivaan kasteesta peitto vaan tuskinpa virkaa vaihdettais, vaikka saataisi sata markkaa, kun tukkipojan rinnalla se talonmies on parka. Koski havahtui öisistä unelmistaan. Väylän laitamille latoutuneilla tukkikasoilla, kossilla, istuvat vahtimiehet liikahtivat. Kun tukkipojan rinnalla se talonmies on parka, kertasivat lähinnä olevat vahtimiehet. Ja sitten vieri laulu kuin vauhtiin viskattu kiirikka kossalta kossalle, rannalta toiselle. Aina kosken alapäähän saakka, jopa siitäkin eteenpäin alla olevien sumansoluttajien joukkoon. Sitten oli taas kaikki hiljaa, sillä sydänyö ei pidä laulusta, vaikka sietääkin tuommoisen lyhyen miehestä mieheen kulkevan tervehdyksen. Se kuuntelee mieluummin virran tarinoita joen joka vaatii joka vuosi uhrin, lapsen tai aikuisen, mutta joka vuosi ainakin yhden. Silloin valtaa juhlallinen hiljaisuus mielet. Miehet istuvat kuin kirkossa ja tuijottavat veteen, Raimankin huulilla kuoleutuvat sanan sutkautukset. Useimmat muistelevat omia näkemiään, kuinka mies katoo kuin näkymättömän käden tempaamana, kuinka leski vääntelee vaikeroiden käsiään rantatörmällä, taikka orporaukat epätoivoissaan nurmella viereksivät. Ovatpa nähneet haltian sormen jälkiäkin vainajan vyötäisillä, jalassa tai kaulassa taikka itsensä haltijan jonakunnan sydänyön hetkenä uida viilettävän virtaa pitkin veden alla, niin että vain kohisevat aallot sen kulkua osoittavat. Kenenkä nyt taasen on vuoro? Kenkään ei tiedä, mutta kaukana ei onnettomuus silloin ole. Pieni nuotio tuli lekotti laskupaikalla, koski alensi ääntään. Miehet istuivat sanaa sanomatta, veteen tuijottaen ja virran sydänyön tarinoita kuunnellen. Silloin kuuluu äkkiä kosken alapäästä voimakas huuto, Miehet säpsähtävät. Puomi kiinni, puomi kiinni, jatkaa huuta. Jumalan kiitos, huokaavat tarinamaailmasta havahtuneet miehet, joista ääni ensin kuului hätähuudolta. Kaikki ponnahtavat pystyyn, keksit nousevat poikkipuolin päiden yläpuolelle, merkiksi, että väylä on tukossa. Ja puomi kiinni, puomi kiinni, vierii viesti miesryhmästä miesryhmään, koskea ylös aina laskupaikalle saakka. Puomi kiinni vastaavat laskumiehet ja syöksähtävät nuotionsa äärestä joen rantaan. Puomivarppi irrotetaan patsaasta ja puomin päävedetään vedetään rantaan. Kyllä jo pysyvät, virkahtaa muuan. Mutta pelkäänpä, että siitä tuli pitkä kahvitunti koko sakille. Ei nyt lähde kukaan ruuhkalle, jos se vaan lie vähäkään tiukempi. Käydään katsomaan. Laskumiehet alkavat painautua koskenrantaa kulkevaa polkua alaspäin. Heihin liittyy pitkin matkaa koskimiehiä, jotka tulevat vahtipaikoiltaan, sikäli kuin viimeiset tukit ennättävät ohitse. Missä se oikein on? Siellä se on jossain alasuussa, kunhan ei vain liene pyörrekiveä vasten. Sitten otti olkileipä. Ei se ole helppo päivälläkään purkaa. Pyörrekiveä vasten se olikin. Miehiä kihisi mustanaan rannalla. Kyllä se nyt pysyy. Istui kuin naula reijässään, selittivät alapään koskimiehet jotka palasivat hikisinä ja hengästyneinä rannalle, koetettuaan turhaan saada ruhkaa vasemmalta laidalta avautumaan. Pyöräkiveksi sanottiin muuutta tuskin puolta vedenpinnasta kohaavaa kiveä aivan virran alasuussa, missä koskio alkaa suvannon suuksi levittäytyä. Se oli hiukan oikealla, niin että tukit enimmäkseen kulkivat sen vasemmalta puolelta, eikä kivestä ollut tavallisesti mitään haittaa, mutta sattuipa joku pitkä puu sopivasti poikittain kiveä vasten, niin se jäi siihen kellumaan, solumatta kummallekaan puolelle. Puu kertyi puuta vasten, ja siitä kasvoi vähitellen kalan pyrsten tapaa molemmille rannoille levenevä ruuhka. Se oli tuiki vaikea lauaistakin, sillä kiristyskohta oli kiven luona, ja rannoille ei siinä rytäkässä kukaan ennättänyt juosta. Tavallisesti tultiin kivelle ruuhella alhaalta päin, mutta miehillä oli aina tulinen kiire veneeseensä, päästäkseen rytinällä purkautuvan tukkileen alta pois. Vieköön minut se ja se, kuului uittopäällikön ääni rannalta, ellen ensi kesänä lennätä tuota kivää tuhannen sirpaleena ilmaan. Saamme nyt mennä kahdentoista kahville koko joukko, kunnes aamu valkenee. Jospa minä kävisin ensin tarkemmin katsomassa, jos sen hyvinkin voisi lauaista, kuului joukosta nuori reipas ääni. Sitä minä en usko, sanoi tukkipäällikkö vaan ei hän ole haitaksi katsoa. Nuori mies hypähti ruhkalle, ja kiise kuin sukkula kiveä kohti, keksi koholla ja vartalo vasempaan kaartuneena. Perille päästyään hän kumartui ja puuhaili siellä kotvan. Hohoi, kuului hetkisen päästä kiveltä. Kaikki riippuu yhdestä ainoasta puusta. Ei se tarvitse kuin kirvestä niskaansa. Sitäpä, vastattiin rannalta. Kuka sen niskassa nyt sydänyönä kirvestä heiluttaa? Eikö sitä voi varpilla vetää, kysyi päällikkö. Ei, ei käy varpipeli laatuun. Nuorukainen palasi rannalle. Saako kirves jäädä veteen, kysyi hän päälliköltä. Vaikka kymmenen kirvestä, ennen kuin puolensadan miehen parin tunnin työn seisaus. Sitten minä sen laukasen, missä on kirves? Ei pidä uhmata kuoleman kanssa, huudettiin joukosta. Älkää laskeko häntä päällikkö. Mitenkä sinä olet ajatellut takaisin tulla, kysyi päällikkö. juoksen yläviistoon väylälle ja lasken tukkien kanssa alas. Uhka peliä, huusivat miehet. En kielläänkö käske, sanoi päällikkö painokkaasti. Enkä ketään muuta päästäisikään, mutta tiedän, että minkä olavi ottaa suorittaakseen, siitä saa syrjäinen olla huoletta. Oletko asiasta varma? Varma, kirvestänne. Hän otti kirveen ja keksin samaan otteeseen molemmin käsin ja alkoi viilettää kiveä kohti. Kiisi kuin varjo, kohoten ja laskeutuen ruhkan epätasaisuuksien mukaan. On siinä päätä, sanoivat jotkut. Hullu, murahtivat toiset tyytymättöminä. Varjo oli ennättänyt kivelle saakka. Laski keksin viereensä. Vilkasi pikaisesti väylälle päin ja otti asennon. Kirkas terävä lähti ilmassa. Ja iskun kaiku tomahti rannalle. Sitten toinen ja kolmas, sitten ei kuulunut kotvaan mitään. Miehet rannalla seisoivat eteenpäin kurottuneina, katseitaan terottain. Varjo tarttui keksiin, iski sen kären kevyesti eteensä tukkiin ja nojausi varteen vasemmalla kädellään. Oikea käsi kohosi ilmaan, terä välähti ja laski. Kuului pehmeä isku ja samalla heikko risahdus. Miehet rannalla kurottautuivat yhä eteenpäin. Hengitys herkesi. Varjo vilkasi vielä kerran pitkään tutkivasti väylälle päin. Oikea käsi kohoutui korkealle, terävä lähti ja vaipui. Kuului repäsevä räsähdys, niin kuin raketti olisi räjähtänyt. Tukit rytisivät ja parkkuivat. ja patoutunut koski mylvähti kuin vihainen härkä. Varjo kiisi kuin nuoli, vinosti ylös ja rannalle päin ruhkaa myöten, vai jo liikkui kauttaaltaan. Juoksia oli nyt keskiväylällä, keksi heilahti ilmassa ympäri. Solakka vartalo käännähti kuin väkkärä ja nuorukainen mennä viiletti jo huimaa vauhtia tukkien kerran alaspäin. Mutta sitten häkkiä horjahti. Horjahti ja katosi. Herra Jumala, kuului molemmilta rannoilta. Enkö minä sitä jo sanonut? Hoi minua, että minä sentään hänet päästin. Puut ryskivät ja koski ulvoi. Tukkia vaipuja toisia nousi. Tummia varjoja juoksi hätääntyneinä rannalla. Alaspäin, miehet alaspäin, kuului päällikön ääni. Vastaanottamaan, niin rantaan ajautuisi. Ruuhi kiireesti vesille. Tummia varjoja juoksi alaspäin. Se on jo pystyssä, kuului äkkiä ääni toiselta rannalta. Kaikki pysähtyivät laskija oli tosiaankin pystyssä, ja hyppi kevyesti kuin västäräkki hurjasti kiitävillä tukeilla, jotka näyttivät myllertävän, nousevan ja laskevan kuin niiseen polkimet kangaspuissa. Sitten hän pysähtyi jollekin tukille koskenlaskijan varmaan asentoon ja viiletti keksi koholla ja ruumis vasemmalle kaartuneena alas. On siinä poikaa. On, on. Paremmat silmät jaloissa kuin monella päässä, Miehiä kihisi mustanaan rantaan nousseen nuorukaisen ympärillä. Mitenkä se kävi? Kuinka sinä pääsit? Ei siellä mitään hätää ollut. Kuori vain luiskahti jalkani alta, ja silloin minä lensin kumoon, mutta tukit olivat vielä tiukassa. Pianhan siitä ylös pääsi, ja se loppukyyti sitten korvasi kaikki, puheli nuorukainen hymyillen. Miehen työ, sanoi päällikkö. Vaikka en minä sentään sinulle toista samanlaista kyytiä soisi. Voit nyt mennä loppuöiksi lepäämään. Ja vaikka päiväksikin päällä. Kiitän, vastasi nuorukainen, katsoi salaperäisesti hymyillen kelloaan ja viskasi keksinsä ruohikkoon. Pienessä saunakamarissa makasi nuori tyttö valkoisten ikkunan uudinten takana. Oli jo puoli yö, eikä tyttö ollut vieläkään saanut unta. Sillä illalla oli tapahtunut sellaista, joka oli häneltä unen vienyt. Se oli niin kummallista. Niin kuin satua taikka unta, ei hän ollut kuullut, että kenellekään olisi sellaista sattunut. Hänen tarvitsi vain ummistaa silmänsä, niin hän näki kaikki uudelleen ilmielävänä edessään. Ja kun hän oli niin moneen kertaan sen yhä uudelleen nähnyt, niin se oli muuttunutkin aivan kuin saduksi. Hän itse oli muuttunut kuin syrjästä katseriaksi, ja hän näki tytön ja sen toisen ja kuinka kaikki tapahtui. Hän seisoi porstuassa. Se tyttö nimittäin ja siivilöi lämmintä iltamaitoa suureen korvoon. Kylläpäs ne ovat heruneet, ajattelee tyttö ja hymyilee. Silloin tuvan ovi avautuu ja joukko tukkilaisia rientää porstuan läpi yötyöhönsä. Tyttö seisoo selin meniöihin ja vastailee olkansa yli niihin leikkisanoihin, joita tukkilaiset ohimenneen virkkovat. Mutta se, joka viimeksi tulee, ei menekään, vaan jää kuin ihmeissään tyttöä katselemaan. Se on pitkä solakka nuorukainen. Takki on avoinna, hattu hiukan oikealle kallellaan ja ahavoituneilla kasvoilla leikkii veitikka. Mutta tyttö ei tiedä mitään, sillä hän luulee tukkilaisten jo menneen. Häntä syrjästä katselijaa niin naurattaa, kun ei tyttö mitään tiedä. Mitäs siitä mahtaa tulla? Silloin nuorukainen hymyilee ja hiipii varpasillaan tytön taakse. Syrjästä katselijaa naurattaa yhä enemmän. Hänen tekisi mieli huutaa tytölle, että pidäpä varasi. Kaksi kättä ojentuu ja painautuu takapäin varovasti tytön silmille. Hui, kirkaisee tyttö. Kuka se sillä lailla? Kirkasee ja kääntyy äkkiä puoleen ja näkee nuorkaisen edessään. Iltaa, sanoo nuorukainen ja nostaa hymyillen hattuaan. Hän, syrjästä katselija, näkee, kuinka tyttö punehtuu eikä osaa mitään vastata. Kylläpä minä taisin tyhmästi tehdä, virkkoi nuorukainen. En minä mitään pahaa tarkoittanut. Ei, ei, ei se mitään. Minä vaan niin säikähdin. Etkä ole enää minulle vihainen, kysyi nuorukainen. En suinkaan. Mitäs minä leikistä? Sitähän minäkin. Minusta tuntui heti, kun sinut näin, niin kuin me olisimme olleet vanhat tuttavat. En vaan muistanut nimeäsi ja pysähdyin sitä kysymään. Kuinka kauniisti ja tuttavallisesti se nuorukainen hymyilee, ajattelee hän, syrjästä katselija. Tummaksi tytöksi minua sanotaan, vastaa tyttö kainostellen. mutta älä sano muuta, ehättää nuorukainen. Tumma tyttö sinä olet, en minä muuta halua kuulla. Sepä taitaa ollakin sattuva nimi, ajattelee hän, syrjästä katsoja, koska tuo outokin siihen niin mielistyy. Entäs te, kysyy tyttö. Te, nauraa nuorukainen, että porstua helisee. Etkö sinä heti tuntenut, kun huomasit sormeni silmilläsi, että se oli sinä, joka takanasi seisoi? Hän sanoo sen sellaisella tarttuvalla iloisuudella, ettei tyttökään voi muuta kuin nauraa. Ja hän, syrjästä katselija, nauraa myöskin. Olavi minä olen, Olavi ja sinä. Sitten hän näyttää ikään kuin jotakin miettivän ja kysyäkkiä. Pidätkö sinä kukista, tumma tyttö? Tietysti. Minulla on jo kaksi omaakin, verenpisara ja palsami, vastaa tyttö. Punaista, punaista vaan, nauraa nuorukainen. Ikkunallasiko sinä niitä pidät? Kuinkas muuten? Näkyvätkö ne pihallekin? Näkyvät, näkyvät, varsinkin nyt kun kukkivat. Mutta missä se sinun ikkunasi on, sanoo nuorukainen ja veitikka hymyilee silmässä, että minäkin voisin joskus ohikulkeissani niitä sinun kukkiasi katsella. Tyttö avaa jo suunsa vastatakseen, mutta virkahtaakin sitten äkkiä. Enpäs sanokkaan. Voi voi kuinka hän on, ajattelee syrjästä katselija. En ole ennen semmoista nähnyt. Jokainen muu olisi kysyä tokaissut suoraan, että missä sinä nukut. Ja silloin tyttö olisi ihan varmaan suuttunut. Tämä vaan kukkasista puhuu. Tuvassako? Nauraa nuorukainen. Ei. Aitassa? Ei sielläkään. Saunakamarissa sitten. Ei, ei, hätäilee tyttö. Siellä kaikkein vähimmän. Nuorukainen hymyilee. Nyt en minä osaa enää mitään arvata. Kylläpäs sinä olet kova sydäminen. Kuinka hieno taaskin, ajattelee syrjästä katselija. Jokainen muu olisi remahtanut nauruun ja sanonut, että kyllä nyt tiedän. Ja tytön olisi täytynyt punastua. Ollaanko me nyt oikein ystäviä? Nuorukainen taasen kysyy. Tuskin. Mitäs sitten? Minä vaan ajattelin, että jos me olisimme oikein ystäviä, niin minä kysyisin. Ei, en minä sentään kysykään. Kysy, kysy vaan, kehottaa tyttö uteliaana. Minä vaan kysyisin, että onko kukaan saanut sinua kädestä puristaa? Ei, tyttö vastaa ja karahtaa punaiseksi. En minä anna kenenkään kädestäni ottaa. Kuinka hienosti taas senkin, ajattelee syrjästä katselija. Ja kuinka kauniisti hän katsoo silmiin. Voinko minä siihen luottaa? Nuorukainen taas sen sanoo. Mutta pian minä siitä selvän saan. Annapas kätesi tänne. Mitä varten? Minä näitä saan katsoa kädestä ja tiedän siitä kaikki. Sinä. Minä juuri. Etpäs uskallakaan. Kyllä vaan sen vuoksi ja tyttö ojentaa kätensä. Mitäs siitä nyt tuleekaan, ajattelee hän, syrjästä katsoja. Totta, sinä näyt puhuneen, sanoo nuorukainen vakavasti. Ei ole kukaan saanut kädestä ottaa. Mutta täällä ulkona, ikkunan alla, kylläpäs niiden on tehnyt mieli sinun kukkiesi katsomaan. Mistä sinä sen tie... Ei, ei et sinä mitään tiedä, omiasi vaan latelet. Hiljaa, tietäjä puhuu ja nyt minä ennustan sinulle tulevaisuutesi. Hyvä ihme, mitä minä näenkään. Enpä minä olisi uskonut. Mitä? Mitä sinä näet? Tyttö hätäisesti kysyy. En minä uskalla sanoa. Sanon vaan, että enpä olisi uskonut. Sanot, kun ei ole mitään sanomista. Sanonko minä sitten? Kysyy nuorukainen ja katsoo ihan silmateristä sisään. Sano, jos osaat. Mutta sinä et saa suuttua. Hänen äänensä alenee miltei kuiskaukseksi. Katsopas tuota tuossa. Se tulee, ja ensi yönä. Kuka se? tyttö levotona kysyy. Se, jonka tuleman pitää. Se, joka kädestä ottaa. Valehtelet. Tyttö huudahtaa. Ei ikinä tule semmoinen. Hiljaa. En minä saata toisin puhua kuin mitä täältä näkyy, sanoo nuorukainen. Kyllä se nyt tulee. Se tulee puolen yön aikaan. Eikä se pyydä eikä rukoile niin kuin ne muut. Se vaan napauttaa kolmasti lasiin. Hiljaa, mutta varmasti. Siitä sinä tunnet, että se on se oikea, eikä kukaan muu. Mutta nyt minun täytyy lähteä. Hyvää yötä, tumma tyttö. Hattu heilahtaa ja nuorukainen rientää portaita alas. Ja hän, syristä katselija, näkee kuinka tyttö jää hämmentyneenä seisomaan kuinka hän sitten astuu hiljalleen porstuan ovelle ja katselee pihtipieleen nojaten kauan nuorukaisen jälkeen. Satu on lopussa. Tyttö avaa silmänsä. Silloin loppuu aina se ihana satutunnelmakin, joka kiersi kuin lämmin maito hänen suonissaan ja tuskaiset kysymykset kohottavat päitään. Mitä minä teen, jos hän tulee? Mitä ihmettä minä silloin teen? Hän oli jo kuulevinaan ja selvää jalan ulkoa. Ja sydän alkoi lyödä niin rajusti, että aivan sitä piti kädellä painaa. Ja hän oli niin iloinen, kun ei ketään tullutkaan, ja toivoi, ettei nuorukainen ollenkaan tulisi, eikä hänen kaunista satuaan särkisi. Mutta jospä hän ei tulekaan, välähti taas mieleen, jos hän teki vain pilaa, ja se tuntui vieläkin tuskallisemmalta. Kumpahan vain kuitenkin tulisi, vain ikkunan taa ja katselisi minun kukkiani, eikä naputtaisikaan. Hän palasi taasen sadun alkuun, porstuaan ja maitoa siivilöivään tyttöön. Kolme lyhyttä hiljaista naputusta he lasiin. Tyttö hypähti miltei kohoksi vuoteellaan. Tuntui niin kuin veri olisi pysähtynyt hänen suonissaan ja ilma loppunut hänen keuhkoistaan. Tyttö kohotti päätään ja katsoi pelokkaasti ikkunaa kohti. Veren pisara ja palsami tuijottivat ikkunalaudalta suurin kysyvin silmin mitä sinä nyt teet, tumma tyttö? Ja niiden takaa hämätti uudinten läpi tumma varjo. Hän tunsi, että se katsoi uudinten raosta suoraan häneen. Nyt minä tulin, tummatyttö. tyttö. Niin kuin se katse olisi vaatinut häntä tilille jostakin lupauksesta. Hän painoi kasvonsa tyynyyn ja veti peitteen päänsä yli. Sydän jyskytti vuodetta vasten niin, että koko vuodet tuntui väräjävän. Eikä hän pyydä eikä rukoiden niin kuin ne muut. Tyttö kohousi hitaasti ylös ja jäi istumaan vuoteen laidalle, kädet helmassa ja jalat alas riippuen. Kun hän naputtaisi edes kerrankaan vielä, niin se olisi niin kuin ratkaisun lykkäys ja vielä voisi miettiä. Tumma varjo ei liikahtanut, verenpisara ja palsami eivät silmää räpäyttäneet. Tyttö hivuutui hiljaa lattialle ja astui pari epäröivää askelta. Varjo liikahti, tyttö vavahti ja tarttui hätäisesti sängyn pylvääseen. Samalla varjokin pysähtyi. Se seisoi kuin tilille vaatien. Tyttö painoi katseensa lattiaan ja astui ovea kohti. Hitaasti ja hapuillen. Niin kuin sydän olisi tahtonut, mutta jalat panneet vastaan. Hän tunsi, kuinka varjo kiersi nurkan taitse, ja kuuli, kuinka se nyt läheni ovea. Hänen rintansa löi niin, että hän pelkäsi sen halkeavan. Käsi piteli kuumeisesti oven hakaa. Vihdoin haka nousi, hiljaa, ääntä päästämättä, ja tyttö syöksyi juoksujalkaa läheiseen uunin nurkkaan ja peitti käsillään silmänsä. Ovi avautui, sulkeutui jälleen, ja haka painui kiinni. Missä sinä olet, minun tumma tyttöni? Uunin nurkassa. Nuorukainen meni luo ja otti hänen molemmat kätensä. Kädet silmillä ja väriset. Nuorukainen katsoi pitkään, äänetönnä. Minä menen paikalla takaisin. Virkkoi hän kuin anteeksi pyytäen. En minä arvanut, että se niin kovasti sinun koskisi. Ei, ei, sanoi tyttö hätäisesti. En minä sitäkään tahdo. Mene sitten vuoteeseen ja peitä itsesi hyvin. Muutenhan sinä aivan vilustut. Minä istun vain lyhyen pimeimmän hetken luonasi ja menen taas heti. Tyttö juoksi hämillään vuoteeseensa ja peitti itsensä kokonaan. Nuorukainen katseli häntä hetkisen. Otti sitten seinän viereltä tuolin, asetti sen vuoteen ääreen ja istuutui toista kyynärpäätään pään sen nojaten. Miksi sinä silmäsi kätket ja olet hämilläsi? sinä minun tummatyttöni. Siksikö, että minä olen luonasi? Anna minulle kätesi, sille joka kädestä ottaa. Etkö sinä tietänyt, että minun piti tulla? Eikö käki sitä jo keväällä kielinyt? Eikö arpa heinä kuiskannut, että tänä kesänä se tulee? Eikö harakan hattu samaa vakuuttanut? Ja nyt, kun minä tulen, niin sinä katselet minua niin kuin outoa siksikö, että tuon kaiken niin äkkiä todeksi huomaat? Tyttö puristi nuorukaisen kättä. Sinä olet niin erilainen kuin kaikki muut. Eikö minun sitten pitäisi erilainen olla? Sinä et ole kehenkään muuhun suostunut. Ketä sinä sitten olet odottanut? Toisiako samanlaisia? Vastaa minun tumma tyttöni. Tyttö tarttui molemmin käsin hänen ranteeseensa ja vetäysi lähemmäksi. Ja ketä minä olen odottanut, puheli nuorukainen hellästi. Noita samanlaisiako? Minä olen niitä nähnyt kymmeniä, enkä ole heidän puoleensakaan katsonut. Mutta heti kun sinut näin, tiesin minä, ketä sinä olit odottanut ja ketä minä olin etsinyt. Tyttö liikahti levottomasti. Ulkona kuului askeleita ja useampia tummia varjoja näkyi liikkuvan uudinten takana. Voi voi, hätäili tyttö. Ovatko ne niitä samanlaisia? kysyi nuorukainen levollisesti. Ovat. Mene piiloon, mene piiloon jonnekin. Ne katsovat joskus tulitikulla ikkunan läpi. En minä sellaisten herrain vuoksi minnekään mene, sanoi nuorukainen päättävästi ja nosti kuin uhmaten kädet rinnoilleen ristiin. Ja ole sinäkin vaan levollinen. Tumma varjo näytti kiipeävän ikkunaa vasten ylös. Kuului raapasu, ja kirkas välähdys tunkeusi hetkiseksi huoneeseen. Siellä se on, ja istui kuin isäntä pöydän takana. Varja hyppäsi alas. Sitten kuului hiljaista supatusta ja poistuvia askeleita. Kului hetkinen, ja taas kuului supatusta ja läheneviä askeleita. Sitten tömähti jotenkin painavaa ovea vasten. Tömähti ja vielä hiljalleen natisi. Sov söt, se on nukun makeasti, sanoi ruotsalainen kuului ulkoaivallinen ääni. Sitten voimakas moniääninen naurun tirskahdus ja poistuvia askeleita. Sitten oli kaikki hiljaa. Retkaleet, nuorukainen vapisi vihasta. Hän törmäsi ovelle, nosti haan ja ponnisti voimakkaasti. Ovi ei nitkahtanutkaan. Veri kiehahti koskena ja hän ponnahti kuin pallo koko ruumiinsa painolla ovea vasten. Se rusahti, mutta sen takana oli telje, Vankka kuin kallio. Hyvä on, sanoi hän painokkaasti, että ilmasivat äänensä. Ehkä minä vuorostani toivotan heille hyvää huomenta. Voi voi, vaikeroi tyttö. Nyt sen saavat kaikki tietää. Emmekö me pääse täältä poiskaan? Ole huoletta. Jos he kykenevät oven telkeemään, niin kykene minä vaikka hirreen seinästä kiskomaan. Hän läheni ikkunaa ja painoi voimakkaasti toista puolikasta. Kiinnitysnaulat taipuivat ja puolikas myöstäsi ulospäin. Näyttää sitä pääsevän entisistäkin aukoista. Minä sitten kyllä telkeet hävitän ja pidän huolen, että heidän suunsa pysyy kiinni. Siitä saat olla varma. Hän läheni tyttöä levollisena ja hymyillen. Voi sinua, minun tummani. Kuinka vähästä sinä hätään nytkin? Ethän ole enää levoton, ethän. En minä nyt enää, kun sinä olet taas luonani, ja tiedätkö mitä, sanoi nuorukainen miltei vallattomasti. Juuri näin sen piti käydäkin. Muutenhan se olisi ollut sitä samanlaista. He purskahtivat molemmat nauramaan, ja tyttö katseli nuorukaista kyynelten lävitse. Heikko aamun sarastus pilkisti ikkunasta sisään. Etkä sinä tiedäkään vielä kaikkea. Anna paskun kerran. Se on alusta loppuun niin erilaista, en minä tullutkaan tänne aivan tavallisella tavalla, vaan kosken kuohujen lävitse ja kuoleman suun sivuitse. Mitä? Mitä sinä puhutkaan? Meillä oli ruhka juuri ennen kuin minä läksin. Kukaan ei mennyt laukasemaan. Enkä kai minäkään olisi mennyt, ellen olisi sinua muistanut ja ikään kuin kuullut sinun huutavan. Erilaista, erilailla sinun pitää tullakin. Ja sitten minä menin ja laukasin, ja kaaduin ja kaikki luulivat minun hukkuvan. Mutta sitten minä jälleen nousin ja viiletin kuohujen läpi, jotta aallot tyrskyivät saapasvarsia vasten. Ja kun tulin rannalle, sanoi päällikkö, hyvin tehty, nyt saat mennä. Sen luo, joka sinua odottaa. Älä, älä, nyt sinä narraat. No, eihän ihan sitä viimeistä sanonut. Sen minä lisäsin itse. Ja sitten meidät teljettiin tänne, että kaikki olisi erilaista. Tämmöisenä minä sinusta vasta pidänkin, sinä minun tumma tyttöni. Kun minun täytyy kuohujen ja telkien takaa sinua etsiä. Mutta oletko sinä minun? Sitä minä en vielä ole sinulta itseltäsi kuullut. Olenko minä sinun, Olavi? Tyttö kiersi molemmat käsivartensa nuorukaisen kaulan ympäri. Nouseva aamurusko kurkisti ikkunan uudinten raosta ja heitti tytön käsivarsille vienon punerruksen. Punaista, punaista kaikki, mikä kaunista on, nyökäytti veren pisara palsamille. Aurinko tervehti loivasti viettävää joen rantamaisemaa, veti keuhkonsa öistä raikkautta täyteen ja joi välkkyviä kastepisaroita aamumaljakseen. Alhaalla joella souteli vielä viena utu. Olavi astui reippaasti rinnettä alas, mieli keveänä, sydän onnen pisaroita täynnä. Joen rannalla, kosken alla, Seisoi ryhmä nuoria miehiä, kylän poikia, jotka tupakkarahoja ansaitakseen valvoivat joskus lyhyen kesäyön tukkioilla. Olavin katse sattui ryhmään. Pisarat jääksi riittyivät. Hän tunsi äkkiä raskaan riihen parren puristusta olkapäässään. Taannoin, kun hän sen ovelta olkapäälleen otti ja takaisin riiheen kantoi. Hän oli niin onnellinen, että se tuntui miltei huvittavan, mutta nyt kumpa ne nyt sanoisivat yhdenkään ivallisen sanan, tai heittäisivät ainoankaan ilkamoisen silmäyksen, niin minä olisin tyytyväinen. Mutta jos ne eivät ole tietävi näänkään, niin en minä mitenkään ilkeä heille huomentani sanoa. Tumma puna paloi nuorukaisen kulmilla, kun hän astui ryhmän luo. Vaaniva katse tarkasti kiinteästi joukkoa. Niin kuin ei mitään olisi tapahtunut. Olavi otti keksinsä ruohikosta, ja pyyhkieli varresta vitkalleen kastetta. Vaaniva katse yhä vartioi kulmien alta. Kuin muuri, kukaan ei ole tietävinään. Nuorukainen puri huultaan. Näin ne hyvinen minun lopultakin täytyy mennä. Hän astui joukon ohi, silmä tulena palaen. Silloin, juuri kun he olivat jäämässä hänen olkapäänsä taa, kuului ryhmän reunasta pieni naurun tirskahdus. Silmän räpäys paukahtava korvapuustin läjähdys ja nauraja lensi ojona märkään ruohikkoon. Mikä penteleen riikinkukko sinä luulet olevasi? Kaksi miestä syöksähti nuolena nuorukaista kohti. Hän tarttui ensimmäistä oikealla kädellään kaulukseen ja toisella jonnekin alemmaksi, lennättäen hänet sylimääriä pää edellä ilmassa. Toista hän tempasi takkineen paitoineen rintapielistä, kohotti korkealle ilmaan ja viskasi sitten kuin märän kintaan kauas ruohikkoon. Retkaleet, salasyntiset. Ääni vapisi vihasta, silmät paloivat pystyvalkeina ja nyrkkiin puristetut kädet kohosivat uhmaten lanteille. Tulkaa nyt yhtä aikaa joka sorkka, niin on tilimme selvä. Kiihtyneestä joukosta kuului vihasta murinaa, mutta se hälveni erään äänen vuoksi, joka puhui tyynesti ja miehekkäästi. Minun mielestäni olet sinä, vieras, saanut jo liiaksikin hyvitystä niin pienestä kepposesta. Ja jos olet mies, niin kuin sanoista tekisi mieli uskoa, niin voit ymmärtää, että oli siinä hiukan muutakin kuin pelkkää kiusantekoa. Me olemme vähän niin kuin ylpeitä siitä tytöstä, eikä kukaan ole tähän yhden saakka saanut hänen oveaan avautumaan. Sitten tulee joku maankulkija tukkijätkä ja menee kuin oman vaimonsa luokse, itse jätkiä olette. Hän astui uhkaavan askeleen puhujaa kohti. Elä suotta elämää pidä, jatkoi ääni tyynesti. En minä sillä sinua solvata tahtonut. Me olemme hänelle lapsuuden tovereita, vaan sinä olet vieras. Ja sanon vieläkin, että se sellainen käypi sekä tytön että kylän kunnialle. Jätä sinä vaan tyttö rauhaan, äläkä saata häntä tukkimiehen nimiin ivaltavaksi. Ja te tiedätte, mikä minä olen, Kädet nousivat ylpeästi rinnoille ristiin. Ja te paimennatte tytön kunniaa. Te, jotka vaanitte yökaudet hänen ikkunansa takana. Kauniita paimenia, totta vie. Tietäkää nyt, niin monta kuin teitä on. Minä menen, minä menen, vaikka ruhtinattaren makuuhuoneeseen. Ja minä käyn sitä tyttöä katsomassa joka ainoa yö, niin kauan kuin tässä kylässä viivyn. Ja minä vannon, niin totta kuin kävelen omilla jaloillani, jos yksikään pää ilmestyy ikkunan taakse, jos kukaan uskaltaa lausua hänestä halventavan sanan nyt tai vasta, tai heittää ivallisen silmäyksen, sen minä isken tuohon, eikä hän enää nouse. Sanoi ja astui ylpeästi rinnettä ylös. Ryhmä katseli sanaakaan sanomatta hänen jälkeensä. Luku viisi päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 6. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Auringon noustessa. Mikäkö on ihanin hetki, vastasi verenpisara lämpimin äänin. Se, joka paraikaa käsillä on. Yötä minä ihailen, sillä minä ylistystäni laulan. Kaunis se minustakin on, palsami vastasi, kun näin kahden hämärässä kuiskailemme, kun vain aavistamalla toisensa tuntee ja ainoastaan silmäin välkkeen selvästi näkee. Mutta onpa aamukin ihana. Juuri silloin, kun aurinko nousee, kun kastepisarat välkkyvät ja heräävä tuuli puiden lehtiä väräyttää. Totta, ystäväni. Elämä on oikeastaan aina kaunista. Aamu on kaunis, kun kukko virtensä virittää, linnut livertävät ja vastikään havahtuneet lapset riemuiten pihalla tanhuilevat. Päivä on kaunis, kun aurinko tanssii kedolla ja työväki kulkee helmeilevin otsin ja loistavin silmin pihan poikki aterialle. Ja ilta on ihana, kun varjot pitenevät ja kotiin palaavan karjan kellot kalkkaavat metsän Mutta ei kuitenkaan mikään vedä yölle vertoja. Katsopas, vasta silloin me löydämme oman itsemme. Löydämme oman itsemme, virkahti palsami. Nyt vasta minä alan sinua ymmärtää. Oman itsemme ja sen hennon kielen, jonka värähdyksille päivä on liian ohut ja kirkas, jatkoi verenpisara. Päivällä me kuulumme koko maailmalle, kaikki on yhteistä eikä mitään omaa, mutta kun yö joutuu, lähenee oma hetkemme. Se hiipii hiljaa ulkona puiden alla ja istahtaa sisässä häveliästi nurkkaan. Se väräjää salaperäisenä ja tummana ilmassa ja herättää sen, joka meissä päivällä uinuu. Ja se havahtuu ja katsoo hehkuvin kukin ja kuiskaa huumaavin tuoksuin. Taimet uinuvat, marroit ja ikeliköt nukkuvat, valveilla ovat. Valkean käsivarren liike häivähti peränurkassa hämyn läpi. Valveilla ovat, kysyi palsami pidätetyin äänen. Vain ne, jotka kukkivat kuiskasi veren pisara. Jumala, kuinka sinä olet ihana, sinä minun tumma tyttöni. Sinä olet kuin yö, huumaava ja kiehtova kuin yö, salaperäinen ja sulettu kuin syysyö, jota ainoastaan kirkkaat elosalomat valaisevat. Nyt vasta minä ymmärrän, mitä nuoruus ja rakkaus on, kuinka se on suuri ja kaunis, kuinka se tulee kuin kuningas kultaisissa vaunoissa ja viittaa meidät luokseen ja tempaa meidät mukaansa. Mutta miksi väriset, armaani? Miksi kätesi niin kuumasti puristaa ja silmäsi niin kummasti katsoo? En minä tiedä. Minun on liian kuuma. Ei, ei, minä olen liian onnellinen. Liian onnellinen? Ei, ei, en minä tiedä. Minä toivoisin jotakin. Sano se toivomus minulle. Ei, ei, en minä mitään toivo. Enkä minä osaa mitään sanoa. Minä, mitä sitten? Etkö voi sitä minulle sanoa? En minä voi, enkä minä tiedä, minä pelkään. Pelkäät? Minua? Ei, ei. Kuinka minä sinua pelkäisin? Minä vaan. Sano, sano se minulle. Minä ymmärrän sinua puolesta sanasta. Minä pelkään. Ei, ei. En minä osaa sitä kuitenkaan sanoa. Voi kuinka äärettömästi minä sinua rakastan. Ja kaikkein ihanimpana kaikista kauniista hetkistä, kuiskasi taasen sen palsami, on minun mielessäni säilynyt se hetki, jolloin ensi kertaa kukkaan puhkesin, kun terälehdet avautuivat ja aurinko suuteli suoraan sydämeen. Siinä sinä oikein sanoit, virkkoi verenpisara liikutettuna. Minä sen tiedän vielä paremmin, kun kukin ne toista kesääni, on kyllä myöhemminkin riemunsa ja kukkiminen on aina ihanaa, mutta ensi kerran vertaista ei ole eikä tule, sillä silloin emme vielä mitään tiedä, vaan seisomme kuin suuren salaisuuden verholehtien takana ja aavistamme ja riemuitsemme ja kyselemme itseltämme joko pian, joko tänään ja toivomme ja pelkäämme. Emmekä tiedä itsekään mitä toivomme ja pelkäämme, ja kuitenkin sen tiedämme. Emmekä ajattele mennyttä, emmekä tulevaa. On juuri sitä lähenevää hetkeä. Vihdoin se tulee, ja terälehdet punertuvat ja avautuvat, ja kaikki hiukenee, ja me tunnemme sulautuvamme valoon ja lämpöön. Onni seisoi vuoteen ääressä ja katseli hiljaisesti hymyillen. Tytön valtoimet suortuvat, lepäsivät kuin musta silkkihuivi valkoisella päänalusella. Niiden päällä uinoi nuorukaisen pää. He pitivät toisiaan molemmista käsistä, ja katselivat syvälle toistensa silmiin. Onni oli seisonut pitkän aikaa heidän vuotensa ääressä, mutta ei ollut kuullut heidän sanaakaan sanovan. Oli vain nähnyt heidän koko ajan noin toisiaan katselevan ja hellästi hymyilevän. Aurinko kiipesi hiljalleen harjun rinnettä ylös. Hypähti sinne päästyään yhdellä askeleella kedon poikki ja kurkisti ikkunasta sisään. Tyttö kohotti katsettaan. Aurinko katsoi tyttöä suoraan silmiin tyttö kavahti. Niin kuin hän olisi havahtunut syvästä unesta. Niin kuin kaikki olisi näyttänyt toisenlaiselta, oudolta ja kummalliselta. Onko auringollakin silmät? Onko se muinakin aamuina minua katsellut? Kului hetki. Hän kohotti uudelleen arasti katseensa. Aurinko katsoi suurin kysyvin silmin. Juuri niin kuin äiti katsoo, kun hän ei mitään puhu, vain ainoastaan katsoo. Tyttö tunsi veren tyrehtyvän suonissaan. Katse vaipui eikä enää noussut. Kaksi suurta kyynelhelmeä väreili silmäripsissä. Mitä? sanoi nuorukainen säpsähtäen ja kohosi toisen kyynelpäänsä varaan. Mikä sinun nyt tuli, minun tummani? Hän puristi tyttöä lämpimästi kädestä. Miksi alaspäin katsot? Kyynelhelmet värähtivät ja putosivat raskaasti vuoteelle tyttö painoi äkkiä päänsä tyynyyn ja kääntyi kasvoilleen. Voi minun tummani, hätäili nuorukainen, tuntien palavaa halua puhua hänelle lohduttavia sanoja. Tytön paljastuneet hartiat alkoivat värähdellä ja pidätetyt nyyhkytykset huokailivat raskaasti kasvojen alla. Niin kuin kylmä rauta olisi tunkeutunut nuorukaisen lävitse. Niin kuin hän äsken olisi lentänyt sinisissä korkeuksissa mutta nyt äkkiä pudonnut ruhjotui siivin terävään louhikkoon ja kuulut ympärillään ääniä, jotka itkivät ja valittivat. Nuorukainen vaipui raskaasti suulleen ja upotti kasvonsa mustiin suortuviin. Kaksi ihmislasta, kahdet värisevät hartiat, kahdet kyynelissä kylpävät kasvot, raskaat huokaukset täyttivät huoneen. Onni painoi kätensä korvilleen ja hiipi hiljalleen ovelle, Aurinko kääntyi poispäin ja peitti himmentyneen silmänsä. Suru, kuiskasi verenpisara ja punainen kyynel tipahti ikkunalaudalle. Niin kuin sen tumman surun alla kuitenkin olisi punertanut lämmin ruskotus. Suuri yhteinen salaisuus. Niin kuin silmät olisivat avautuneet ja he vasta nyt, kyynelten lävitse, olisivat nähneet toisensa. Ei nuorukaista ja neitoa, outoa, salaperäistä ja aavistettavaa, vaan kaksi ilon ja surun väräyttämää ihmistä aamun vaaleassa kajastuksessa. Voitko antaa minulle milloinkaan anteeksi? kysyi nuorukainen väräjävin äänin. Anteeksi, vastasi tyttö ja kietoi molemmat käteensä hänen kaulaansa. Etkö koskaan minua pahalla muistele, kysyi taasen nuorukainen. Kuinka minä voisin sinua pahalla muistella, Sinua, joka olet ollut minulle kaikki. Mutta miksi meidän pitää juuri nyt erota? Niin, miksi meidän pitää nyt erota? huokasi nuorukainen, tietämättä, mitä vastaisi. Jos sinä tietäisit, kuinka ikävä minun tulee. Ja jos sinä tietäisit, voi Jumala sentään. Mutta minkä minä sille voin? Älä ole minun tähteni tuskissasi. Tiedänhän minä, että et sinä sille mitään voi. Enkä minä voisi sinulta enempää pyytää. Sinä olet ollut minulle niin hyvä. Mutta kun minä saisin edes vielä kerran sinua nähdä, joskus vaikka monen vuoden perästä, kun vaan saisin. Ehkä minä tulen sinua katsomaan. Tule, tule. Minä odotan sinua viikosta viikkoon. Nuorukainen veti hitaasti kellon taskustaan. Katsoi ensin itse ja näytti sitä tytölle. Niin, kyllä sinun täytyy nyt lähteä. Mutta kuinka minä voin sinua päästää? Ja kuinka minä voin mennä? Kun olisi aina yö, eikä tulisi koskaan päivä. Niin, se viimeinen yö. Ja sitten tulisi tuomio. En minä nyt sitäkään pelkäisi, en yhtään. Vielä hetki, yksi ainoa vaan. Anna minun katsoa sinua vielä kerran, näin, tällä lailla. Että minua sinua koskaan unohtaisi. Voi voi, minun tumma tyttöni, sanoi nuorukainen hellästi, mutta hänen rintaansa kohosi hätä ja tuska. Niin kuin haka olisi nyt ovesta murrettu ja kuka tahansa voisi rynnätä sisään. Yksi rukous minulla vielä sinulle olisi. Hänen puheensa oli kuin hukkuvan hätähuuto. Ette sinä tämän jälkeen rakastaisi ketään muuta, paitsi sitten sitä, jonka kerran omaksesi valitset. Kuinka minä voisin ketään muuta rakastaa, sanoi tyttö ihmetellen. Enkä minä lakkaa sinua rakastamasta vielä silloinkaan. Ei, ei, se olisi väärin. Silloin täytyy. Se minä vaan yksin tiedän, sanoi tyttö äänellä, joka sai nuorukaisen sekä iloitsemaan että yhä enemmän pelkäämään. Anna se lupaus minulle. Et sinä ymmärrä, minkä vuoksi minä sitä niin rukoilen. En minä sitä itseni vuoksi tee, pyysi nuorukainen. Sen minä jo silloin annoin, kun sinut ensi kertaa näin, vastasi tyttö vetäen nuorukaisen itsensä kiinni. He irtautuivat ja nousivat. Tyttö saattoi nuorukaista ovelle, pitäen häntä yhä kädestä. Siellähän miltei hypähtäen kietoutui nuorukaisen kaulaan, ikään kuin ei olisi tahtonut häntä ensinkään päästää. Nuorukainen sulki hänet syleilyyn ja hänen päätään miltei huimasi, tuntiessaan kyynelten kostuttamien suortuvain kosketuksen kätensä ja vyötäisten välissä. Huulet tapasivat toisensa. Tytön pää taipui taaksepäin, eikä hän katsonut nyt nuorukaista silmiin niin kuin ennen, vaan suoraan ylös. Ja nuorukainen näki, kuinka silmäin ilme muuttui. Ensin niin äärettömän helläksi, sitten kuin rukoilevaksi ja sitten niin kuin se olisi irtautunut maasta ja katsellut kaukaista pyhää ilmestystä. Hän ei olisi uskaltanut jäsentäkään hievauttaa, vaikka tyttö olisi seisonut niin koko päivän. Sitten ne silmät värähtivät ja ummistuivat. Tyttö irrotti huulensa. Nuorukainen näki niissä vaalean, verettömän juovan, ja tunsi niin kuin omiinsa olisi painettu ainainen, häviämätön merkki. En minä voi mitenkään sinusta näin erota, sanoi nuorukainen tuskaisesti. Me ennätämme illaksi kirveskallion luo, ja minä tulen sinua katsomaan. Ja tulen niin kauan kuin olemme siksi lähellä, että ennätän yön kuluessa edestakaisin käydä. Tytön kasvoilla värähti kuin syksyinen auringonpaiste, mutta hän ei sanonut sanaakaan. Katsoi vaan, niin kuin ei ollut koskaan ennen katsonut, ja jäi yhä katsomaan, kun nuorukainen vihdoin astui ovesta ulos. Luku kuusi päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku seitsemän. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Pihlajan terttu. Tiedätkö miksi minä olen sinut pihlajan tertuksi ristinyt? kysyi nuorukainen pitäen vieressään istuvan nuoren tytön kättä omassaan. Varmaankin sen vuoksi, kun minä niin kauheasti punastuin silloin, kun sinä minua ensi kertaa puhuttelit, tyttö kainostellen vastasi. Ei, ei, etkä osaa paremmin arvata? En minä osaa. En minä ole koskaan sitä ajatellut. Minusta vaan Pihleenterttu on ollut niin kaunis nimi, että minä olen ollut sitä iloinen. Rumankos minä olisin voinut sinulle antaa, hymyili nuorukainen. Mutta sen takana on paljon. Hyvin paljon, kun sinä vaan voisit minua ymmärtää. Ehkä minä ymmärrän, tyttö sanoi, katsoen häntä luottavasti silmiin. Et sinä minua kokonaan ymmärrä, eikä se ole tarpeenkaan, mutta pääajatuksen sinä kyllä ymmärrät. Katsopas, minusta viime kevät oli niin ylen kaunis ja minä olin niin onnellinen, että elämä oli niin kaunista. Mutta sitten tuli kesä ja syksy ja ruoho alkoi kalveta ja lehdet kellastua ja minun tuli niin kovin ikävä. Niinkö, että sinulla on ollut ikävä kesä, sanoi tyttö hellästi. Kovin ikävä, näetkös, kun minä en voinut unohtaa sitä minun kaunista kevättäni, vaan sitä alati ikävöin, kun minä olisin edes ollut niillä samoilla paikoilla, vaan kun minä olen tällainen kulkija. Minkäs tähden sinä sillä lailla kulet? Kun minä olen kulkemaan luotu, huokasi nuorukainen ja jäi eteensä tuijottamaan. Mutta missä sinä silloin olit? kysyi tyttö arasti, kuin hätäillen, ja katsoi häneen tutkivasti. Kaukana, hyvin kaukana, älä kysy enempää. En minä nyt enää kevättä muistele, ja sitähän minun piti sinulle kertoakin, kuka minulle sitten näytti, että syksykin on kaunis. Näyttikö sen joku? Näyttipä niinkin, tai oikeastaan minä näin sen heti, kun hänetkin näin. Hän otti tytön molemmat kädet omiinsa ja katsoi häntä silmiin. Se näyttäjä oli muuan pieni pihlajen terttu. Kun minä sinut näin, niin sinä olit kuin nuori punamarjainen pihlaja mäenrinteessä. Koivut olivat jo kellahtavia ja haavat seisoivat niin totisina, mutta sinä loistit niiden keskellä punaisin marjatertuin ja huusit minulle. Ei, ei, et sinä mitään huutanut. Minä vaan sinut näin. Ja minä pysähdyin kuin ihmette katsomaan ja kysyin itseltäni, sanonko minä hänelle jotakin vai menenkö ohitse? Olisitko sinä mennyt ohitse? Kyllä minä niin ajattelin, kun minä kuitenkin olen ohimeniä. Minä en tietänyt, oliko oikein jäädä sinua katsomaan. Nyt en minä ymmärrä sinua yhtään. Et sinä ymmärräkään. Se oli vaan niitä minun omia ajatuksiani. Mutta minä en mennytkään. Ja sitä minä saan kiittää, että minulla nyt on ollut näin kaunis syksy. Ja minulla, kuiskasi tyttö. Niin, sinun kauttasi minä huomasin, että syksykin voi olla kaunis, jopa paljon kauniimpi kuin kevät, sillä syksy on viileämpi, tyynempi ja hiljaisempi. Ja silloin vasta minä ymmärsin, mikä elämän kauniiksi tekee ja mitä ihminen etsii. Tyttö oli hivuutunut maahan hänen eteensä ja istui nyt käsivarsiaan hänen polviinsa nojaten ja häntä silmiin katsellen. Puhu vielä. Siitä samasta. Se on niin kaunista ja minä ymmärrän sinua niin hyvin, vaikka minä osaa itse puhua. Niin, kyllä sinä sen ymmärrät. Ja kyllä sen ymmärtävät kaikki, ettei elämässä muuta kaunista olekaan ja ettei ihminen muuta varten eläkään. Ilman sitä ei ole kuin kädet ja työ ja leipä ja hampaat, mutta kun se ilmestyy, niin kaikki muuttuu. Etkö sinäkin ole huomannut, kuinka ihminen silloin muuttuu aivan toiseksi? Oi, olen, olen. Kuinka minä en olisi sitä huomannut? Kuinka totiset kasvot oppivat hymyilemään ja silmät puhumaan? Ja kuinka ihminen oppii sitä puhetta ymmärtämään? Ja kuinka äänikin muuttuu kokonaan, niin että puhe on kuin hopeista soittoa? Kuinka koko maailma kirkastuu ja kaunistuu, ja ihminen itse muuttuu niin sanomattoman kauniiksi? Juuri niin, Kuinka kaunis sinä nytkin olet Olavi, niin että tämä kaikki on kuin kaunista unta. Ja muistatko juuri sen ajan, kun sinä rupesit minusta pitämään? Sen minä aina muistan, aina. Voi voi, kuinka kaunis sinä silloin olit, kun sinä vuoroin punastuit ja vuoren vaalenit, etkä tietänyt, minne katsoisit, ja rintasi tykytti, etkä uskaltanut itsellänsikään tunnustaa, minkä vuoksi se tykytti. Minä katselin sinua silloin kuin varkain. Ja olisin toivonut, että sinä olisit minua ollenkaan nähnyt, vaan että minä olisin voinut jostakin lymypaikasta koko ikäni sinua sellaisena katsella. Mutta sinä et tiedä, kuinka rauhaton minä silloin olin. En minä olisi voinut sitä kauan kestää. Kyllä minä sen tiedän. Ja vielä kauniimpi sinä olet sitten ollut, kun sinä minulle avauduit. Ja minä olen voinut sinun silmistäsi lukea kaikki niin kuin avatusta kirjasta, ja voinut sinua kiittää siitä, että sinä minulle elämän jälleen kauniiksi teit. Enhän minä mitään, sanoi tyttö, punastui ja painoi katseensa alas. Mutta nosti sitten jälleen silmänsä, tarttui molemmin käsin nuorukaisen takin rintapieliin ja tehden kohoutuvan liikkeen katsoi häntä kysyvästi. Nuorukainen hymyili vastaukseksi Tyttö vetäytyi hiljalleen ylös syliin ja pani molemmat käteensä hänen kaulaansa ympäri. Saanko minä olla näin? Saat juuri sillä lailla, sanoi nuorukainen ja laski toisen käteensä hänen myötäisilleen. Tyttö lähensi päätään kysyviin katsein. Ei, ei, sanoi nuorukainen ja laski kuin hellästi torjuen toisen käteensä hänen olkapäälleen. Miksi ei nyt, kuiskasi tyttö kuin rukoillen. Siksi, että näin on parempi. Minun tulee vaan ikävä, kun minä olen tämmöinen kulkija. Ja meidän kuitenkin täytyy erota. Siksipä juuri, huudahti tyttö kiihkeästi. Ei, ei, minä rukoilen sinua pihlajen Terttu, nuorukainen sanoi. Ja otti tytön pään molempien käsiensä väliin, suudellen häntä hiljaa otsalle. Tytön silmissä kuvastui syvä mielenliikutus, mutta hän ei sanonut sanaakaan antoi vain päänsä vaipua alas nuorukaisen rinnoille. Nuorukainen tuusi selittämätöntä iloa, niin kuin hän olisi voittanut suuren voiton itsensä yli. Tytön lämmin hengitys huokui kuin kesäinen päiväpaiste hennon paidan rinnan läpi, ja hän silitteli onnesta hymyillen tytön ruskeita suortuvia. Hän aikoi juuri sanoa, että etkö sinä nyt itsekin myönnä, että näin on kaikkein onnellisinta, kun hän äkkiä tunsi polttavan hengähdyksen rinnassaan ikään kuin tulen kielke olisi sattunut paljaaseen ihoon. Kuumat huulet puristautuivat kiinni ja painoivat tulisia suudelmia paidan läpi hänen rintaansa. Kädet irtautuivat äkisti niskasta ja kiertyivät alempaa tiukasti hänen vartalonsa ympärille. Herra Jumala, mitä sinä nyt teet, pihlajan terttu? Huusi nuorukainen tuskaisella äänellä, ottaen tytön käsivarsista ja aikoin irtautua mutta hän tunsi samassa noiden suuteloiden menevän kuin polttavan hyväilyn koko olemuksensa läpi. Niin kuin maanalainen tuli, olisi äkkiä puhjennut hänen sisässään ja hukuttanut kaikki, mistä hän äsken oli iloinnut. Voi voi, pihlajan terttu, sanoi hän melkein itkusta äänellä. Tempasi kuin huumeissaan tytön ylemmäksi. Yhdytti kiihkeästi hänen janovat huulensa ja sulki hänet niin rajuun syleilyyn, että molempien hengitys salpautui. Luku 7 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku kahdeksan. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Ensi lumi. Se lankesi sinä vuonna tavallista myöhemmin, vasta muutamia päiviä ennen joulua, Siksi ihmisiltä tuntui niin kuin taivas olisi hopeata satanut. Lapset tervehtivät sitä raikuvilla riemuhuudoilla ja räiskyvällä lumisodalla. Naiset kantoivat sitä lapiomäärin huoneisiin ja kylvivät lattialle lakaisemaan ruvetessaan. Ja miehet kiinnittivät heläjävät kulkuset hevostensa ajokatuihin. Metsäteillä kuhisi hilpeämielisiä ajomiehiä ja kaupunkiin johtavalla suurella valtatiellä kulki kuin katkeamaton pyhiinvaeltajain jono eivätkä ihmiset malttaneet olla huutamatta vastaan tulialle iloista tervehdystä ja sanomatta jotakin lumesta, olipa tulia kuinka outo tahansa. Ilta alkoi hämärtää. Olavi oli juuri palannut metsätöistä ja istui nyt pienen torpan pienessä kamarissa, missä hänellä oli asuntonsa, kun sisään astui vanhahko mies, muuan sen kylän isäntie. Iltaa, terveisiä kaupungista, tervehti mies. Iltaa, iltaa, Ettekö käy istumaan? Eipä ole oikein aikaakaan. Minulla vaan on teille vähän kaupungin terveisiä. Syötin toissa iltana välimäessä hevostani, ja sieltä niitä lähetettiin. Tällaisia näin. Mies otti povestaan pienen paperikäärön ja ojensi sen Olaville. Nuorukainen karahti korviaan myöten punaiseksi ja sai vaivoin kiitetyksi. Terveisten tuoja sen kyllä huomasi, mutta ei ollut mitään huomaavinaan vaan jatkoi hyvän sävyisesti hymyillen. Minulle kyllä sanottiin, ettei tarvitse mitään sanoa, vaan ainoastaan antaa tämä. Mutta ehkä minä sentään kerron, kuinka minä sen sain. Kertokaa vain, kyllähän minä mielelläni, sanoi nuorukainen yhä edelleen hämillään. Niin kuin sanoin, niin minä syötin siellä hevostani ja läksin sitten iltahämärissä ajamaan. Kun pääsen niitylle talon alle, niin kuulen äkkiä jonkun juoksevan takanani. Unohtuiko minulta jotakin, ajattelen minä ja pysäytän. Se juoksi on semmoinen pieni sievä tyttö, ilman huivia ja posket punottavat. Jäikö jotain, kysyn minä. Jäi, vastaa tyttö ja katsoo varpaisiinsa. Te puhuitte, että se Olavi on nyt siellä teidän kylässä. Niinhän minä puhuin. Entäs sitten? Minä vaan tunneen sen ja minulla olisi asiata, Oo, minä sanon ja naurahdan. Ei muuta kuin terveisiä, tyttö hätäisesti lisää. Kyllähän niitä menee, onhan nyt hyvä keli. Voipiko teihin luottaa, tyttö taas sanoo. Ettäkö hukkaisin tiellä, kysäsen minä. Niin, taikka pilkaksi kääntäisitte. Kuinkas minä pilkaksi kääntäisin, vanha mies? Siihen minäkin luotin, tyttö sanoo. Tässä ne olisi. Sitten se antoi tuon tuossa. Oikein näin kädestä annettaviako, minä nauran. Niin, ettehän te avaa. Kyllä sen tuntee muutenkin, mitä siellä on. Minkäs tähden minä sitä avaisin, vakuutan minä. Jo annatti kahden kesken. Eikä tarvitse mitään sanoa. Ei, ei, kyllä minä ymmärrän, että tämä on kauniisti vietävä, aion minä sanoa. Mutta silloin se jo mennä vilistää, niin että letti heiluu. Niin, että sillä lailla se minulle annettiin. Ja nyt minä menen. Voikaa hyvin. Hyvästi. Kiitoksia paljon. Kaikesta. Nuorukainen vaipui pöydän ääreen istumaan, käärö kädessään. Hän tunsi, mitä siellä oli, mutta ei kiirehtinyt avaamaan, vaan ajatteli, kuinka tuon kaiken oli täytynyt tapahtua. Kuinka ruskea tukkainen, kirkas silmäinen, miltei vielä lapselta näyttävä tyttö, oli istunut tuvassa, kun matkustaja söi sivupenkillä punaisesta matkaarkustaan. Kuinka mies oli puhunut ensilumesta ja hyvästä kelistä, ja että nyt ne pääsivät siellä meidän kylälläkin metsätyöt alkuun. Ja niitä onkin nyt entistä enemmän, niin että on ylösotossa apulainenkin, muun Olaviniminen nuori mies. Olavi on tyttö ääneensä huudahtaa ja sävähtää aivan punaiseksi ja keskeyttää työnsä tarkemmin kuullakseen mutta matkustaja ei puhu enää mitään siitä, mistä hän haluaisi kuulla, vaan kaikesta muusta joutavasta. Tyttö on rauhaton eikä tiedä mitä tehdä, sen vaan että jotakin hänen pitäisi. Ja hän katsoo hyvin tarkkaan matkustajan kasvoihin, kun se nyt istuu penkillä ja tupakoi. Se on niin rehellisen ja hyvän näköinen, ajattelee tyttö. Kyllä kai siihen voi luottaa. Ja sitten tyttö menee hiljalleen kamariin, niin kuin menisi jotain hakemaan ja ottaa jotakin piirangin laatikosta. Jotakin, jota hän on kauan säilyttänyt. Etsii paperia tai pussia, eikä tahdo löytää. Löytää vihdoin ja panee sen siihen ja sitoo rihman päälle ja tekee hyvin lujan solmun ja leikkaa päät hyvin lyhyiksi, ettei sitä voisi sormin avata ja hymyilee. Nyt tyttö palaa sisään, se pieni käärö taskussa. Matkamies hankkiutuu juuri lähtöön. Pitää tässä mennä lehmän haudenvettä valmistamaan, tyttö sanoo, ja menee karjan keittiöön, ja katselee sen ikkunasta, kuinka matkustaja irrottaa hevostaan. Nyt se jo ajaa portista, ja nykäisee hevosensa juoksuun niititielle päästyään. Nyt, ajattelee tyttö, ja lähtee jälessä. Ja nuorukainen näkee, kuinka tyttö juoksee, ja kuinka kiihkeästi hänen rintansa lyö, kun hän pysäyttää miehen ja alkaa puhella. Kuinka hän punastuu, ja kuinka hän katsoo. Ja kuinka hän on niin iloissaan, kun saa asiansa toimitetuksi, ettei muista edes kiittääkään, vaan juoksee kuin sen ilonsa kanssa kilpaa takaisin. Ja kuinka hän pihalle päästyään katsoo joka taholle ympärilleen, ettei vaan kukaan olisi nähnyt, ja menee sitten karjankeittiöön. Nuorukaiden avaa käärön, hiljaa, riemuisin tuntein. Suuri tummanpunainen omena lausuu tytön terveiset. Pihlajen Tertun värikin huudahtaa nuorukainen. Ikään kuin tyttö olisi varta vasten valinnut sen värisen suuresta varastosta, vaikka hän tietää, että se epäilemättä on ollut hänen ainoansa. Ja nuorukaisen sydän paisuu ilosta ja ylpeydestä, että tyttö yhä vielä häntä muistaa. Sellainen tyttö, sellaiset terveiset. Ja hänen ajatuksensa palaa kauniiseen syksyyn, ja hän kierittelee kuin hyväillen omenaan kädessään ja katselee hymyillen ikkunasta ulos. Silloin hän tuntee, niin kuin omena jollakin kohdalla aina nykäisi häntä kädestä, ikään kuin jostakin huomauttaakseen. Ja hän kääntyy katsomaan, mitä se oikein on. Ja huomaa kuoren olevan erässä kohti koholla ja kohouman ympärillä kuin veitsellä piirretyn pyörän. Hän kohottaa uteliasti sen reunaa. Silloin kohoaa pieni pyöreä lohkare kuin sievoinen kansi. Kannen alta näkyy valkoista paperia. Vielä lähempiäkö terveisiä, huudahtaa nuorukainen ja ottaa ilosta vapisevin käsin paperin kätköstään ja alkaa kierittää sitä auki. Se on aivan pieni lippu ja sen toisella puolella on tottumattomalla kädellä kiireisesti lyjykynällä piirretyt terveiset. Nyt minä tiedän, mitä ikävä on. Oletko pihlojen terttusi kokonaan unohtanut? Minä joka ilta nukun, vaan sinua ajatellen. Omena vierähtää nuorukaisen syliin. Paperilippu vapisee hänen kädessään. Ja silmiin nousee himmeä kimallus nuorukainen katsahtaa ylös suuria viileitä lumihiutaleita putoo raskaasti alas kuluu hetki ja toinen Ilma tummenee ja vihdoin kokonaan himmenee mutta nuorukainen istuu yhä entisellään paperilippu kädessään ja katselee ulos hän ei näe enää mitään mutta hän tuntee kuinka suuria viileitä lumihiutaleita yhä putoo raskaasti alas Luku kahdeksan päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku yhdeksän. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Annan silmä. Annan silmä ikkunalaudalla kukkuu. Pienen kamarin pienellä ikkunalla. Annan silmä kukkii keväällä ja kesällä. Tämä Annan silmä jo talvella kukki. Kyllä minä tiedän ja kyllä sinä itsekin sen tiedät, miksi sinä nyt talvella kukit, puheli ajatuksissaan nuori tyttö, että ilo hänen ikkunallaan hymyilisi. Annan silmä kukki vain muutamia kuukausia. Tämä Annan silmä jo joululta alotti koko kevät talven kukki ja päivä päivältä yhä vielä somentui. Kyllä minä tiedän ja kyllä sinä itsekin sen tiedät, kuinka kauan sinä kukit. Sinä silloin rupesit, kun minä sinut tuvasta tänne muutin, ja kun ei häntä enää ole, jonka iloksi minä sinut muutin, silloin vasta sinä kukkimasta lakkaat. Tyttö kumartui yhä syvempään kukan yli. Yksi ainoa kukkanen tytöllä on, niin kaunis ja vieno, kuiskasi hän painaen hennot huulensa hyväillen vasta vaaleanpunaisia terälehtiä vasten. Yksi ystävä tytöllä on, niin hellä ja hieno, hymyili kukka vastaan, nyökäyttäen päätään pihalle päin. Ikkunan editse sujahti suksilla solakka nuorukainen, lakki takaraivoon työntyneenä ja pieni reppu selässä heiluen. Vihdoinkin, huudahti tyttö, ja riensi juoksujalkaa tuvan ja porstuan kautta portaille. Terveisiä annan silmä, virkkoi nuorukainen tuskin kuuluvin äänin, mutta sitä säihkyvämmin silmin, asetellen suksiaan ja sauvojaan aitan alle pystyyn. Tyttö käytti päätään ilosta säteillen. Nuorukainen riensi reippaasti portaita ylös ja pysähtyi aivan tytön eteen. Terveisiä, sanoi hän uudelleen nauraen ja painoi leikiten kätensä tytön poskille. No, no, nauroi tyttö ja tarttui molemmin käsin hänen ranteisiinsa. Minä olen sinua niin odottanut. Äiti on kylällä ja miehet viipyvät vielä kotvan metsässä. Niin, että sinä olet ollut aivan yksin ja tietysti pelännyt kauheasti, nauroi nuorukainen, pitäen käsiään yhä tytön poskilla ja työntäen hänet sillä tavoin takaperin kynnyksen yli. He menivät kisaten tupaan ja nuorukainen vei reppunsa kamarin naulaan. Arvaappas, mitä minä olen tänään kotiin hiihdellessäni ajatellut, sanoi nuorukainen tupaan tullessaan. En minä sinun arvoituksiasi osaa koskaan arvata. Mitä sitten? Sitä vaan, että sinullakin, annan silmä, pitäisi olla sukset, vastasi nuorukainen, ottaen tytön kädestä ja vetäen hänet penkille viereensä istumaan. Ja jos minä vaan löydän sopivat puut, niin pian minä ne vieläkin teen. Älä, älä, Enhän minä edes osaa hiihtääkään. Siksipä, että oppisit. Ja sitten sinun pitäisi tulla jonakin päivänä minun kanssani metsään, niin minä näyttäisin sinulle jotakin. Niitä sinun hirmuisia Vaikka Vaikkapa niitäkin. Ja nostaisin sinut kaikkein korkeimman kasan huipulle istumaan. Niin kuin peipposen vain. Ei, ei. Jotakin muuta minä tarkoitin. Katsopas. Siellä metsässä on kokonaan toinen maailma kuin täällä kylässä. Siellä eletään, syödään, juodaan ja puhutaankin ihan toisella lailla kuin täällä. Siellä on omat tiensä ja kylänsä, jopa kirkkonsa ja pappiinsakin ja... Tuo nyt on taas niitä sinun satujasi, tyttö nauroi. Eipäs olekaan, vaan ihan totista totta. Lähde katsomaan, niin saat pian nähdä puhunko satuja. Meillä onkin nyt hyvää aikaa. Mikä sinun nyt on kun tuolla lailla huksuilet? Emmehän me nyt voi mihinkään lähteä, ja tuskin koskaan. Kyllä me voimme ja ihan paikalla. Hän meni astiakaappinurkkaan ja tempasi sinne jännitetyltä huivinuoralta pienen villahuivin, jonka kietoi leikiten tytän päähän. Nyt lähdettiin. Tyttö veti kisaten huivin päästään, eikä tiennyt mitä ajatella. Etkö sinä vieläkään ymmärrä, nauroi nuorukainen, ottaen huivin käteensä? Sinun tietysti täytyy otaksua, että nyt on kulunut pari viikkoa ja että ne sinun suksesi ovat nyt valmiit. Me olemme jo hiihdelleet pari kertaa tuolla niityllä niin, että sinun kanssasi kehtaa jo lähteä vaikkapa ihmisten ilmoille. Ja sitten me lähdemme. Katsopas tuonne. Leikki tempasi tytön mukaansa. Hän siirtyi ikkunan pieleen istumaan ja katsoi hymyillen pihalle. Juuri tuohon paikkaan minä olen pannut meidän molempien sukset rinnakkain, jatkoi nuorukainen, ja nyt me nousemme suksille. Isä ja äiti ja veljet katselevat ikkunasta lähtöä. Mitäs nyt kun äiti naputtaa ikkunalasiin? Älkää vaan viekö sitä tyttöä kovin suuriin mäkiin, varoittaa äiti. Ei se kuitenkaan pysy pystyssä. No ihan niihin kaikkein suurimpiin kuin löydämme, nauran minä, ja me ponnistaudumme liikkeelle. Ja hyvin sinä lasketkin, ei kaatumisesta puhettakaan. Sitten me hiihdämme niittyjen tuohon päähän, ja siitä tuon pienen metsäsaarkeen poikki hirvisuolle. Kaikki sujuu kuin voideltu. Mutta sitten tulee aita vastaan, ja sen yli nouseminen on sinulle kovin hankalaa. Mitäs muuta, kun minä tempaan sinut syliin ja nostan, ja sinä kierrät kätesi niin kauniisti. Nyt minä käännyn takaisin, kun sinä tuolla lailla, huudahti tyttö kuin puolittain tosissaan. Älä, älä, aita oli tosiaankin korkea. Ehkä sinä pääsetkin jo toisista ilman minun apuani, ja sitten me jatkamme matkaa ja nousemme hiljalleen Kultasenmäen rinnettä ylös. Tunnethan sinä sen, kun olet sieltä monesti lehmiä hakenut. Ja siitä se alkaakin jo alue. Me olemme nyt Kultasenmäen laella. Ja nyt on tietysti aamuaurinko juuri noussut. Hanki hohtaa ja kuura kimaltelee tähtinä puiden oksilla. Katsoppas noita puita tuolla toisenmäen rinteessä, sanon minä kauniita ja puhtaan valkoisia kuin sinä, ja kuura tähdet loistavat oksilla kuin sinun silmäsi. Kyllä ne ovat tosiaankin kauniita, vastaat sinä. En minä olisi uskonut, että metsä voi olla niin ihana. Ei sitä uskokkaan, kuka ei ole nähnyt, sanon minä taas. Ja katsopas tuota suurta tietä tuolla alangossa. Se on valtatie, jota myöten kaikki tukkikuormat lähtevät metsästä. Sinne ne kertyvät kymmeniltä ristiinrastiin kulkevilta haarteilta, niin että siellä voi joskus kulkea parikymmentäkin kuormaa peräkkäin. Joku laulaa, joku viheltää, kolmannet puhelevat tai huutelevat toisilleen. Ilo ja riemu saattajinaan kulkevat tukkikuormat jokirantaan. Ja katsohan tuonne mäen rintaan. Siellä nousee paraillaan kaksi hevosmiestä tyhjine rekineen. Eikö se ole somaa? On, on, vastaat sinä, Kyllä jo myönnän, että et satuja kertonut. Ja yhä somenee. Kuuletko, kuinka tuolta mäen takaa kajahtelee kirveiden kalke ja kiirii kuin tervehdys meitä vastaan? Nyt meidän pitää mennä miehiä katsomaan. En minä, en minä, kyllä jo uskon, hätäilet sinä. Mutta minä vastaan, että kyllä meidän täytyy ja että sinä saatkin pysytellä loitompana. Sitten me laskimme kuultasen rinnettä alas. Huisita vauhtia ja nousemme toisen mäen rinnettä ylös ja pysähdymme mäen laille. Sieltä jo näemme, kuinka miehet häärivät alangossa puiden kimpussa. Ihan kuin muurahaispesä, huudahdat sinä. Ihan, vastaan minä. Ja nyt mennään niiden luo. Mutta laskekin pulskasti, muista se. Kohvettunut lumi kahahtaa suksien alla. Miehet nostavat päitään ja tyhmimmät jäävät suu auki katsoa toljottamaan. Päivää, sanon minä ja hiihden luo. Päivää, kuuluu vastaus, ja jotkut tuuppasevat peukalollaan lakkinsa syrjään, kun eivät oikein tiedä, minä sinua olisi pidettävä. Mikä heilake se tuo on, näkyy kaikkien silmistä. Se on vaan muuan kaupungin neiti, joka ei ole koskaan ennen nähnyt maalaiselämää, pyysivät minun näyttelemään sille näitä metsätöitä, selitän minä miehille. Oho, vai niin, kuuluu miesten joukosta. Onpas siinä neitiä. On, on, ja on ihan ruotsalainen, ei ymmärrä suomen sanaa, siksi se noin loitolla seisoo. Ettäkö niin ummikko, ihmettelevät miehet. Onhan niitä, minä vakuutan. Mutta miehet katsovat sinuun, silmät kysymysmerkkeinä ja tyhmimpien suut entistäkin enemmän ammollaan. Se on vaan pukeutunut noin maalaisittain, ettei herättäisi huomiota, selitän minä taas. Jos se nyt olisi hatussa ja niissä muissa herrasöpenissä, niin aivanhan teiltä silmät hankeen putoaisi, kun ne muutenkin noin töllistelette, nauran minä. Ja miehetkin remahtavat nauramaan, että metsä raikuu. Onpas se näppärä. Sitten minä jo tulenkin sinun luoksesi ja me hiihdämme taas eteenpäin. Mutta sinä alat ihan tosissasi ottaa minua tiukalle, että mitä se semmoinen kujeilu. Tämähän on ihan hassua. Minun on helppo vastata, että etkö itse nähnyt millaisen ilon se miehissä synnytti, ne kaiken ikänsä muistelevat sitä ummikkoruotsalaista kaupunginneitiä, joka kävi heidän luonaan metsässä. Nyt sinun vaan täytyy muistaa olla koko päivän ruotsalaisena. Minä puhun ruotsia ne harvat sanat, mitkä muiden kuulen sinulle puhun. Ja kun sinä et ruotsia osaa, niin sinä vaan hymyilet ja nyökäyttelet päätäsi ja puhut silmilläsi, niin kaikki käy täydestä. En minä sellaiseen peliin suostu, intät sinä. Enkä suostukkaan virkahti tyttö vaan siihenpä on melkein pakko. Ei sitä nyt enää voi auttaa, kun kerran tuli aloitetuksi. Ja kyllä se hyvin menee. Tällä kulmalla ei ole ketään paikkakuntalaista hakkuu miehenä, niin ettei sinua kukaan tunne. Ja sitten me hihdämme eteenpäin, miesryhmästä miesryhmään. Kaikki sujuu mainiosti. Mutta erään ryhmän luot tultuamme miehet paraikaa laittavat tervaisesta kuivasmännystä nuotiota. Nyt ne rupeavat päivälliselle, ja niin teemme mekin, ja istumme heidän nuotionsa ääreen, sanon minä. Sinä tietysti hinnat vastaan, vaan suostut lopulta, kun minä vakuutan, että kaikki käy hyvin, kunhan sinä vain pysyt ummikkona, tai korkeintaan sanot tak tak. Se on kiitoksia, kun minä tarjoan jotakin. Miehet häärivät loimoavan nuotion ympärillä, kun me saavumme luo. Sinä olet pelkästä pelosta punainen ja valkoinen, niin kuin oikea herras hetalle ainakin. Minä taas kertomaan vanhaa juttuani niin kaupungin neidistä, ummikosta ja maalaisvaatteista ja kysyn, että saisimmeko mekin istuutua tulen ääreen. Ehkä se tämä neitikin söisi jonkun kipenen. Ettäkö? Ja mitä se täällä syö? Ihmettelevät miehet. No sitä samaa kuin muutkin, päästän minä kuin väännettyä vitsaa. Miehet kilvan hakemaan havuja sinun allesi. Sitten istutaan. Minä sovitan sinut aivan reunimmaiseksi, että voisit olla ikään kuin takanani suojassa, jos pulmapaikka sattuisi. Miten ihanaa. Tuli loimua, Lumi sulaa kuin voi nuotion alta ja ympäriltä, ja miesten kasvot loistavat tulen kuumotuksesta. Kuka pahtaa lihaa, kuka kalaa pienissä kuusenoksa kuusenoksavartaissa? Ja melkein kaikki pahtavat jäätyneen leipänsä, joka tulee siten pehmeäksi ja nuorteaksi kuin vastikään uunista otettu. Minäkin teen vartaan, ja paahdan meidän leipämme ja lämmitän lihankin. Panen sitten lihan leivän kappaleille ja leikkelen sinun osasi veitsilleni pieniksi suupaloiksi. Miehet unohtavat syöntiinsä niin uteliaan he katselevat noita minun valmistuksiani. Pehagaste fröken. Se on, saako olla neitiseni, sanon minä ja tarjoan. Sinä hymyilet ja nyökäytät kiitokseksi. Ja tietysti otat ja haukkaat. Ja kun olet syönyt ensimmäisen suupalan, niin avaat suusi. Ja minä näin silmistäsi, että nyt sieltä tulee mitä selvimmällä suomen kielellä. Erinomaista. Enpä minä olisi uskonut, että... Se on, Ottakaa hiukan lisää, olkaa hyvä. Tokasen minä kuin hukkuva ja ojennan hädissäni lihaviipaletta. Tyttö ei voi nyt enää itseään pidättää, vaan purskaat hiilittömään nauruun. No nauramaanko sinä muka rupeat, sanoi nuorukainen. Sinähän päinvastoin punastut ja nakerat hämilläsi niin nätisti kuin mikähän pieni hiiri. Kah, ihanhan se käy kuin tavalliselta ihmiseltä, vaikka ei olekaan kahvelia eikä lautasia, ihmettelee joku miehistä. Minä vain voin vaivoin pidättää nauruani, ja sinäkin puret huultasi siellä minun kylkeni suojassa. Sitten minä otan meidän maitoleilimme, jota olen pitänyt jo kotvan tulen ääressä. Mitenkäs nyt käy, sanoo joku miehistä, kaikki odottaen katsomaan. Saamme nyt tehdä kristillistä tasajakoa, ellei neiti tahdo maidottaa olla, sanon minä vakavasti ja olen supattavinani jotakin sinun korvaasi. Sinä nyökäytät, otat astian ja ryppäät sen suusta ja ojennat sen sitten minulle. Så so som nyss mjölkkat, niin kuin vasta lypsettyä, sanon minä. Sinä hymyilet, miehet hymyilevät. Sitten ryyppään minä, ja sitten taas sinä. Minä sentään aina pyyhkäsen hihallani leilin suuta omain huulteni jäljeltä, ennen kuin sen sinulle annan. Se tietysti on miehistä hirmuisen hienoa. Tuotapa minä en olisi uskonut, sanoo joku, ja miehet alkavat taas jatkaa syöntiään. Mikäs siinä, maassa maan tavalla, sanoi joku toinen rohkaistuneena. Maassa vaan tavalla, niin se ollakin pitää. Päätä minä asiantuntijan varmuudella. Ja syönti jatkuu kuin leikkiä lyöden. Sen päätyttyä me loikoilemme tulen ääressä. Joku miehistä ottaa repustaan lehtitupakkaa ja alkaa hienontaa sitä kirveellä vastasahatun valkopaisen kannan nenässä. Oli niin kiire aamulla, ettei kerännyt kotona. Kutsuu sitten kaikki tupakalle ja minäkin panen piippuuni, vaikka olenkin kaupungin neidin seurassa sitten me jo lähdemmekin. Mutta muutamia syljä päästyämme minä käännyn äkkiä ja sanon, kuulkaapas Heikki, kyllä teidän nyt pitäisi sanella tälle leidille pieni lähtösaarna, tuossahan se on meidän kirkkomme. Ilkiäisköhän tuota, kyselee holo Heikki. Ilkiä, ilkiä, minun vastuullani, vakuutan minä. Sehän se kuitenkin on kaikkein parasta, ja Antti on apuna messuamisessa. Menkää, menkää, kehuttavat toisetkin kun se kerran on tänne sitä varten tullut, että kaikki näkisi. Heikki nousee suurelle kivelle ja Antti on kun kannon nenään. Ja Heikki alkaa pomiloida käkelän papin tunnettua messua. Onko keiturilta ketään kirkossa? Olenhan minäkin suuri ja mahtava herra, vastaa Antti, että metsä raikuu. Messun päätyttyä alkaa Heikki saarnata. Siinä on hiukan Jukolan veljeksistä. Siinä on Ruotsia, siinä mustalaista ja kaiken maailman mangerrusta sikin sokin ja sellaisena tulvana kuin keväinen virta. Miehet nauravat ja sinä olet naurulta siellä nikahtua. Neiti käskee kiittämään sekä pappia että lukkaria, sanon minä kun kaikki on päättynyt. Ei sano ennen niin mainiota saarnaa kuulleensa. Sen arvasi, riemuitsevat miehet. Kyllä se Heikki toimensa tolkulla tekee. Miehet viivottavat lakkejaan jäähyväisiksi ja me lähdemme. Että oikeinko se on sellaista, kysäsi tyttö ihastuneena. Tietysti, tietysti, mutta älä virkannut mitään. Me lähdemme jo kotiin päin, puhutaan sitten kotona. Ja me nousimme mäelle ja laskea hurautamme loivaa rinnettä alas. Sitten tasangolla sinä yllyt aivan kilpasille kanssani, niin että minun on vaikea pysyä siinä pyräkässä edes rinnallasi. Poskesi hehkuvat kuin punaiset ruusut ja sinä lämpenet niin, että irrotat huivisi ja sitaset sen kuin vyöksi uumillesi. Et sinä ole ikänä ollut noin kaunis, huudahdan minä, kun sinä hiihtelet siinä rinnallani paljainpäin, jota vaalea lettisi vain heilahtelee. Noin sinun pitäisi aina olla, tuossa Jumalan itsensä kutomassa huivissa vain. Se se kuitenkin on kaikkein kauniin. Ja me tulemme onnellisina ja reippaina kotiin. Ja nyt me jo olemmekin kotona ja istumme täällä sisässä. Kyllä sinä osaat, virkkoi tyttö. Ja kyllä se kaunista oli. Niin tavattoman kaunista ja hauskaa kun se tällä lailla tehtiin se matka. Tehdään se vielä toisellakin lailla, kun kerjetään, ja se sujuukin sitä paremmin, kun sinä nyt jo kerran olit mukana. Älä älä, en minä kuitenkaan lähde, intityttö. Sittenpähän nähdään, sanoi nuorukainen. Siitä sinä vaan näet, miten reipasta ja raitista tämä talvinen metsäelämä on. Iloa ja välin suruakin, tapaturmia ja onnettomuuksiakin, mutta aina reipasta. Onko ihme, että minä olen kotiin tullessani hyvällä tuulella? Ja sitten täällä kotona. Täällähän minulla on toinen metsä. Yhtä puhdas ja raitis kuin se äskeinenkin. Annan silmä. Istuppa tuohon, että saan taas sinua oikein katsella. Tyttö istatti hänen syliinsä ja pani kätensä nuorukaisen toisella olkapäälle. Älä vaan tee minusta pilaa, kun en minä kuitenkaan mitään ole. Sitä sinä et itse tiedä, mutta minä sen kyllä tiedän, ja sanonko minä nyt kerran sinulle itsellesi, mitä sinä minulle olet? Tyttö hymyili onnellisena. Kun vaan sanot oikein todesti. Todesti, tietysti. Kuinka minä muuta voisin sanoa? Kuulehan kun kerran. Minä olin kerran kaupungissa taiden näyttelyssä, ja siellä oli paljon valkoisia marmorikuvia, semmoisia, joita jo kreikkalaiset veistelivät. Olethan sinä niistä lukenut, muistatko? Muistan, kyllä minä muistan, vaikka en ole koskaan nähnyt, sanoi tyttö. Siellä oli niitä paljon valkoisia kuin lumi ja aivan kuin eläviä. Ja vaikka ne olivat alastomia, eikä mitään paikkaa ollut salattu, niin niiden edessä seisoi kuitenkin rauhallisena ja puhtaana kuin Jumalan kasvojen edessä. Sillä ne olivat niin kauniita, ettei muuta ajatellut kuin sitä pyhää kauneutta, minkä Jumala on ihmisen ruumiiseen kätkenyt. Ja tiedätkö, mitä minä nyt aion sanoa? Kuinka minä sen voisin tietää, sanoi tyttö katsoen kainostellen alas, niin kuin hän kuitenkin olisi aavistanut, mitä toisen mielessä liikkui. Minä aion sanoa, että sinä olet ollut minulle kuin tuommoinen valkoinen ja viileä marmorikuva, jonka kauneutta minä katselen kuin pyhyyttä, ja kiitän Jumalaa, joka on sinut niin kauniiksi ja vilpoiseksi luonut. Nyt sinä kuitenkin rupesit minusta pilaa tekemään, tyttö valitti. Ei, ei, ei se pilaa ole, anna minun vaan puhua, Sano itse, onko meidän välillämme koko tänä aikana ollut ainoatakaan kiihkeätä suudelmaa tai hurjaa syleilyä. Hurjaa? kysyi tyttö suurin silmin. Niin, kyllähän sitä voisi semmoistakin olla. Minä olen luonnostani kiihkeä, mutta kun minä katson sinuun, niin kaikki lauhtuu ja sammuu. Voit uskoa, kun sanon, että sinä olet ollut minulle kuin parantava ja rauhoittava lääke kuumetta sairastavalle. Ja minä luulen, että sinä olet minut kokonaan parantanut ja ratkaisut koko minun tulevan elämäni. En minä nyt ymmärrä sinua ensinkään. Mutta oletko sinä oikein todella ollut onnellinen? Olen olen, niin sanomattoman onnellinen. Ja minä olen ollut niin iloinen tuntiessani itseni niin voimakkaaksi ja horjumattomaksi. Ja minä olen monesti ajatellut, että kuka voisi arvata, että näin pienen harmaan torpaan seinien sisällä asuu niin paljon kauneutta ja onnea. Tiedätkö, mitä minä luulen? Että kaikissa pienissä harmaissa mökeissä asuu tämmöistä hiljaista salattua onnea, josta eivät muut tiedä. Ei kaikissa, Olavi. Ei kaikissa ole sinun kaltaisiasi. Eikä sinun. Ei tietysti aivan samanlaista kuin meidän, vaan kuitenkin sinne päin. Hän veti tytön lähemmäksi ja vaipuivat pitkään himottomaan suuteloon. Osaavatko kaikki suudella niin kuin sinä, kuiskasi tyttö millään? Ella loiste silmissään. Kyllä kai, en minä voi tietää. Ei, ei, ei kukaan maailmassa ole niin kuin sinä. Ei kukaan katso, ei kukaan puhu eikä kukaan voi suudellakaan niin kuin sinä. Tiedätkö mitä minä aina ajattelen ja katselen kun sinä suutelet? En suinkaan, sano sano, puhui nuorukainen innostuneesti. En minä sentään kehtaakaan. Häpeätkö sinä minua, sinä annan silmä, Kerro nyt sinäkin kerran minulle jotain, kerrothan. Tyttö loi katsensa alas. Mutta sinä et saa nauraa, se on niin lapsellista. Minä aina katselen sinun vasenta kaulasuontasi, kuinka kauniisti se silloin tykkii. Ja minusta tuntuu niin kuin sinun sielusi kulkisi sitä suonta myöten minuun. Ja se kulkee, minä sen tunnen. Nyt sinä sanoit niin kauniisti, vastasi nuorukainen. Ette et sinä ole koskaan niin kaunista sanonut. Ei puhuta enää, katsellaan vain näin toisiamme. Kevät joutui, aurinko ja pakkanen kävivät ilmisotaa, hanget ouruina vierivät. Olavin mielessä alkoivat kummat ourut kuohua. Hän rakastaa minua, lämpimästi ja vilpittömästi, puheli nuorukainen itsekseen. Mutta onko hänen rakkautensa oikein suurta ja syvää? Sellaista, joka on valmis maan ja taivaan unohtamaan ja kokonaan rakastetulleen antautumaan. Ja voisitko sinä ottaa sellaisen uhrin vastaan? Sellaiselta tytöltä? En suinkaan. Enhän minä sitä tarkoitakaan. Mutta kun minä voisin edes kerran veressäni tuntea, että hän on kokonaan minun ja minun tähteni valmis kaikki uhraamaan? Ja sekä se olisi rakkauden syvin tunnusmerkki? Häpeä. Ilta selkeni, tähdet syttyivät. Kummat ourut jäähän riittyivät. Aurinko helotti, kummat ourut puroina juoksivat, nuorukaisen jälessä, sivuilla, kaikkialla, samean solisivan soitto alati korvissaan. Ja kuitenkin minä tahtoisin sen tietää, koetella hänen rakkautensa syvyyttä. Etkö ymmärrä, että se olisi raakaa, että sen täytyy loukata sellaista tyttöä? Mutta sehän on vain kysymys, vain leikillä. Leikillä? Onko se sellainen leikin aihe? Ourut purojen pohjiin painoivat, mutta taivaalla purehtivat lämpimät pilvet. Kummat ourut koskina kuohuivat. Voiko rakkaus loukkaantua kysymyksestä, joka juuri osoittaa, kuinka palavasti itse häntä rakastan? Ei. Minä en voi kestää tätä epätietoisuutta. Minun täytyy siitä vapautua ja saada selvyys. Se toinen ääni hukkui vahtoisten vesien pauhuun. Nuorukainen otti tytön käden omaansa ja puhui kauniisti ja lämpimästi tytön kirkkaalle otsalle nousi tumma pilvi. Niin tumma, että nuorukainen miltei katui kysymystään. En minä olisi luullut, että sinä olisit voinut minun rakkauttani epäillä, ja että sinä olisit voinut minulta sellaista pyytää, sanoi tyttö miltei kyyneliin liikutettuna. Voi voi tyttö kuulta, nuorukainen ajatteli, jos sinä tietäisit kuinka se on. Se yksi sana vain, ja minä kerron kaikki, ja meidän onnemme on kahdenkertainen. Hän ajatteli, mutta ei sanonut. Eikä osannut enää muut ajatellakaan, kuin sitä ilon hetkeä, jolloin hän ilmaisee, että se olikin vain vieton koetus. Juuri sen vuoksi, että minä sinua niin suuresti rakastan, puhelityttä, en minä uskalla siihen suostua. Meidän on nyt niin hyvä olla, mutta minusta tuntuu niin kuin silloin tunkeutuisi jotain vierasta meidän väliimme. Ja se olisi niin ikävätä, kun sinä muutenkin niin pian lähdet. He vaikenivat ja katsoivat toisiinsa kaihoisin silmin. Niin kuin jotain vierasta jo olisi tunkeutunut heidän väliinsä. Niin kuin he olisivat tahtomattaan pahoittaneet toistensa mielen ja siitä kärsineet. Eron hetki päivä päivältä läheni. Taivas yhä kaihon pilvissä asui. Silloin eräänä päivänä hiipi tyttö nuorukaisen luo omituisena, hentona ja liikutettuna. Kuin ilta tuulessa väräjävä koivun ritva, hiipi kietoi lämpimästi kätensä hänen kaulaansa ja katsoi kummasti silmiin. Mitä annan silmä? kysyi nuorukainen ilon ja tuskan tyrehtämänä. Olavi, nyt minä. Värähti liikutettu ääni ja kasvot kätkeytyivät nuorukaisen poskea vasten. Raju riemu valtasi nuorukaisen. Hän sulki tytön tuliseen syleilyyn ja avasi suunsa sanoakseen vihdoinkin salaisuutensa. Mutta hänen rintansa löi niin ankarasti ja joku ikään kuin kuristi häntä kurkusta niin, että hän ei saanutkaan mitään sanotuksi vaan ainoastaan puristi tytön itseensä ja yhdytti hänen huulensa. Niin kuin kaksi kättä olisi repinyt häntä eri suuntiin, ja vihdoin se toinen temmannut hänet kokonaan. Hänen rintansa oli tuskasta haleta huomatessaan, ettei hän voinut eikä enää edes tahtonut mitään sanoa. Ja kun tyttö vastasi tulisesti hänen puristukseensa, hiukeni tuska ja kiihkeä antautumisen riemu valtasi hänet kokonaan. Minä rakastan sinua niin kuin ainoastaan äitisi on voinut sinua rakastaa, kuiskasi tyttö huumeissaan. Nuorukainen miltei tyrmistyi, niin kuin joku syrjäinen silmä olisi äkkiä yllättänyt heidät salaisessa hyväilyssään. Olavi jatkoi tyttö, ääretön hellyys silmissään, ja ikään kuin hän olisi äkkiä muistanut jonkun tärkeän, unohtuneen asian. Sinä et ole koskaan minulle kertonut, millainen sinun äitisi on. Ei älä kerrokaan, minä tiedän sen itse. Hän on suuri ja kookas, niin kuin sinäkin, ja hän ei ole vielä lainkaan kumarassa. Ja hänellä on samanlaiset säihkyvät silmät ja syvät lahdekkeet hiusten rajassa, niin kuin sinullakin. Ja hänellä on aina päällään suuri tummanrantuinen esiliina ja vyöllään pieni irtotasku, jossa hän pitää lankakerää, kun hän joskus tiellä käydessäänkin kutoo sukkaa. Mistä sinä sen tiedät? huudahti nuorukainen iloisesti hämmästyneenä ja ikään kuin tuskastaan vapautuneena, Selittämätön riemu täytti hänen mielensä, että tyttö puheli hänen äidistään sellaisella hellyydellä. Minä vaan arvaan, sanoi tyttö. Ja tiedätkö, kun minä niin kovin mielelläni tahtoisin nähdä sinun äitisi. Hänet, joka on... Joka on... Joka... Sinä et voi arvata, kuinka minä haluaisin häntä nähdä. Ja taas salaa käteni hänen kaulaansa ja... Sano Olavi, minulle yksi asia. Suuteliko sinun äitisi sinua usein? Ei, ei usein. Vaan silitteli sinun hiuksiasi ja puheli sinun kanssasi kahden kesken, niinkö? Niin, niin. Nuorkaisin kädet olivat heltineet. Hän ikään kuin tietämättään loitonsi tyttöä itsestään ja katseli kuin kaukaiseen etäisyyteen. Vieno hymy vielä kasvoillaan, mutta silmissä suuri vakavuus. Tyttö katsahti häneen hämmästyneenä. Mikä sinun nyt tuli? kysyi hän hätääntyneenä. Ikään kuin peläten taasen hänen mielensä pahottaneensa. Nuorukainen oli niin kuin ei olisi mitään kuullut, katseli vain kaukaiseen etäisyyteen. Sano Olavi, mikä sinun tuli, hätäili tyttö yhä levottomampana. Äiti vaan puheli minun kanssani kahden kesken, vastasi nuorukainen värejävällä äänellä. Niinkö, huohti tyttö syvään. hän puhui. Juuri nyt. Mitähän sinulla oli puheli, kysyi tyttö hellän arasti tuli hetkinen ennen kuin nuorukainen vastasi. Hän sanoi, että minä olisin huono poika ja että minä olin jo huono, kun pyysinkään. Tyttö katseli häntä pitkään vaieten ja hänen silminsä kohosi syvä, hetki hetkeltä kasvava liikutus. Nyt vasta minä sinun äitiäsi oikein oikein rakastan, kuiskasi hän kietoen kätensä hiljaa nuorukaisen kaulaan. Luku yhdeksän päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 10. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Kosken laskia. Kohisevan koski on kuuluisa koski, sillä se on ylpein ja äkäisin kaikista 15 peninkulmaisen nuolijoen monista koskista. Moision talo on kuuluisa talo, sillä sen isännät ovat aina ikimuistoisista ajoista tunnetut rikkaiksi, jäykiksi ja ylpeiksi kuin vahtopäinen kohiseva itse. Moision tytär on kuuluisa tyttö, sillä kenenkään letti ei heilahda niin komeasti, eikä kukaan nuorukainen ole voinut kehua saaneensa edes muruista hänen säihkyvien silmiensä säteistä. Kyllikki on Moision tytön nimi. Kellään muulla ei ole sellaista nimeä eikä sellaista ole almanakassakaan, vakuuttavat ihmiset. Uittokauden häntä roikka oli saapunut kohisevan kylään. Yöllä olivat tulleet ja nyt ensimmäistä päivänsä kylässä puuhailleet. Toiset loppusumaa laskivat, toiset kosken laitapuolia kuiville jääneistä tukeista puhdistelivat. Oli ilta, miehet kortteeritaloihinsa samoilivat. Moision puutarhassa puuhaili nuori tyttö, äsken istutettuja kaalintaimia kastellen. Puutarhan vieritse kulkevaa tietä asteli nuorukainen. Hän huomasi tytön jo kaukaa ja katsoi häntä tarkkaavin silmin. Se on nyt se, puheli nuorukainen ajatuksissaan, josta on niin paljon puhuttu, se ylpeä. Tytön sorja varsi ojentausi kumarruksistaan. Vasen käsi heitti olkapään etupuolelle vierähtäneen letin takaisin hartioille ja siro pää keikahti tyttömäisen itsetietoisesti koholle. Komealta näyttää, ajatteli nuorukainen ja hidastutti tietämättään askeleitaan. Se on nyt se, josta tytöt ovat kaiken päivää hölisseet, ajatteli neito, vilkaisten tulia silmäkulmiensa alitse. Se, joka mukaan ei ole aivan tavallinen. Tyttö kumarti he uutta vettä ottamaan. Puuttelenkohan minä häntä, kysyi nuorukainen itseltään. Jospa saat nenällesi. Sepä olisi ensi kerta, hymähti nuorukainen, Tyttö kumartui uudelleen kastelemaan, nuorukainen yhä läheni. Onkohan hän niin julkea, että uskaltaa ruveta puhuttelemaan, tyttö uteliaana itseeltään kysäisi. Se kai olisi hänen tapaistaan. Vaan koettakoonpas. Hevosen selässä ja seiväs olalla, niin isosia vastaan tullaan, päätti nuorukainen äänettömät mietteensä ja astui sivuilleen vilkaisematta päättävästi ohitse. Vai niin, Tyttö kaatoi ajatuksissaan suuren läikän vettä syrjään. Sepä joltakin näytti. Hän katsoi pitkään nuorukaisen jälkeen. Tuntui miltei vielä loukkaavammalta, että hän meni noin ohitse, kuin jos olisi puhutellut. Seuraavana iltana tyttö oli taaskin puutarhassa. Silloin nuorkainen pysähtyi. Iltaa, sanoi hän kohottaen hattuaan pikemmin ylpeästi kuin kohteliaasti. Iltaa, kuului puutarhasta olkapään yli. Pää kääntyi vain sen verran, että pieni nurkkainen silmässä näkyi maantielle. Äänettömyys. Teillä on kauniita ruusuja, kuului taasen maantieltä. Se oli kohteliaisuus, mutta se kuului kuin taisteluun vaatimukselta. Nuorukainen tiesi sen itse hyvin. Onhan niitä, tuli puutarhasta sillä äänellä kuin, että minä olen valmis, odotan vain jatkoa. Ajattelin pyytää yhtä niistä, muistoksi kulkijalle tuosta punaisesta metsäruusupensaasta, ellei paljona pidetä, tyttö suoristausi. Ei ole ollut tapana moision aidan yli kenellekään kukkia antaa, jos lieneekin tapa sellainen muualla. Jos lieneekin tapa sellainen muualla, kertasi nuorukainen itsekseen ja tunsi verensä kuohuvan. Hän tunsi äänen sävystä, mitä tyttö sillä tarkoitti, ja tiesi, että jotenkin tämän tapaiseksi heidän ensikohtauksensa täytyisi muodostua, mutta sittenkin häntä hämmästytti tytön ensiiskun häikäilemättömyys. Ei ole tapani jokaidan takaa kukkia pyytää, vastasi hän ylpeästi, eikä ole tapani kahdesti pyytää, jos lieneekin tapa sellainen muualla, hyvästi. Tyttö hämmästyi, kääntyi päin ja katsoi nuorukaiseen. Juuri sellaista hän ei sentään ollut odottanut. Nuorukainen astui muutamia askeleita, mutta pysähtyi sitten äkkiä hypähti reippaasti ojan yli ja nojausi puutarhanaitaan. Sanoisin vielä jotakin, jos lie lupa puhua, sanoi hän ja katsoi tyttöä teräviin silmin. Oma lupansa kullakin, tyttö vastasi. Sanoisin vaan, jatkoi nuorukainen niin hiljaisen hillityllä äänellä, että se kuului miltei kuiskaukselta. Että jos te, neiti, joskus huomaisitte antaneenne ruusuilleen liian suurta arvoa, niin taittakaa se pyydetty kukka ja pankaa rintaanne. Ei sen tarvitse teitä nöyryyttää. Se on vain merkki, että voitte pitää kulkijakin ihmisenä. Sen verran arvoa niille aina annetaan, tyttö vastasi ja katsoi nuorukaista suoraan silmiin. Että sen, joka uskaltaa niitä itselleen toivoa, sen täytyy uskaltaa muutakin kuin kukka pyytää, sillä sellaista uskaltaa kuka kulkija tahansa. He katselivat silmää räpäyttämättä hetkisen toisiinsa. Pannaan mieleen, virkkoi nuorukainen merkitsevällä äänellä, Hyvästi. Hyvästi, kuului puutarhasta. Tyttö katseli kauan hänen jälkeensä. Eikä se aivan tavallinen olekaan, siinä ne kyllä totta puhuvat, puheli hän kumartuessaan keskeytynyttä työtään jatkamaan. Sunnuntain iltapäivällä kihisi kohisevan sillalla kirjavanaan uteliasta väkeä. Kaikki eivät edes sillalle mahtuneet, vaan rantatörmilläkin liikehti sankkoja parvia. Huhutar oli kertonut kummia viestejä, siitä se väenpaljous. Ensi sunnuntaina kello neljän aikaan iltapäivällä oli Huhutar torveensa toitahuttanut. Tapahtuu kohisevalla kilpailu. Mitä? huudahtivat ihmiset pyörein silmin, sillä kohise kohisevasta ei ollut vielä kukaan pölkyllä laskenut. Oli tosin kerran, kymmenkunta vuotta takaperin, ollut mies, nuoria ylpeä, joku suun puoleinen joka tahtoi uhmata ja laski vähemmän ryöpeästä alakoskesta. Laski ja ruumiina lahden rannalle nostettiin. Synkkä näky, joka sen kesän auringon ihmisten silmissä himmeämmäksi muutti. Mutta nyt se lasketaan, vakuutti Huhutar ylimielisesti hymyillen. On tällä kertaa kummassakin joukossa tavallista kummemmat laskumiehet. Syntyi kiista päälliköiden kesken, eikä siitä muuten selvitty kuin, että veto lyötiin. Korppu kahvit koko tukkilaisjoukolle, sen päällikön maksettavaksi, jonka mies hävii. Koko kohiseva oli liikkeellä, jopa joukkoja naapurikylistäkin, niin kummana pidettiin kohisevan laskemista. Sillalla liikutaan, puhellaan, kiistellään. Mikä ne nyt riivasi semmoista vetoa lyömään? Jovuksissa kuuluvat olleen, joku selittää. Sen saattoi arvata. Ei se ole selvä eikä viisaan tekoja. Entäs laskijat? Niistähän tässä kysymys onkin, joku utelee. Mikä päästään paleltunut se toinen? Menee vaikka tuleen, jos vaan usuttaa, että ei ole ketään, joka uskaltaa. Sitäpä. Vähän hullu se pitää ollakin. Ei huoli vielä hullusta huutaa. On se kuuluisa laskija, joku inttää. Taitaa sentään kohiseva olla vielä kuuluisampi. Entäs se toinen? Ettekö te sitä tunne? Sehän on se kymmeniekka, Olavi, tuo tuolla. Tuoko, joka melkein herralta näyttää? Se. Mikäs se oikein on miehiään? Eihän se ole tukkimiehittäin puettukaan. Ota selvä, jos osaat. Ei hänestä muutkaan sen enempää tiedä kuin mitä päältä näkyy. Koulun käynyt kuulee olevan ja kieliäkin osaavan, eikä sentään ole muuta nimeä kuin Olavi. Jo on uusi peili. Onhan sitä meidän sakissa jos jotakin. Ja sen minä sanon, että jos joku laskee, niin kyllä se on hän, joka laskee. Älä profeteeraa, musta olet jumalaksi, joku vastapuolen sakkiin kuuluva tokaseen. Mutta mitäs moisionukko niin touhuissaan päälliköiden luo astuu? Päälliköt seisovat keskellä siltaa. Toinen, falkki, nojaa kaiteeseen ja polttelee pitkävartista punatupsuista piippuaan, polttelee ja myhäilee. Toista sanotaan väntiksi. Mies kuin tervaskanto aina hajasäärin, kädet housun taskuissa ja sikaaria tupruttaa. Ja ylpeä on tämä kanto, ylpeä karilaisesta kielestään ja vielä ylpeämpi kotimaansa lapikkaista, noista merkillisistä kikkanokkaisista jalkineista, joiden varret ulottuvat aina haaroihin, pelkkää lapikasta koko mies alaosaltaan. Kuulin, että tämä homma on saanut alkuunsa päälliköiden velonlyönnistä, sanoi Moisio painokkaasti, ja neuvoisin, että peruutatte sen heti paikalla, Minun muistiaikanani on tämä koski jo viisi vaineita tehnyt, ja mielestäni se riittää tämän kylän osalle. Elekeepäs nyt, Moisio, Väntti sanoo, ottaa sikaarin suustaan ja sylkeät tirskauttaa toisesta suupielestään. Eihän tässä vainaita ole meinattu laittoakaan. Ilman vaan hauskuuveksi kyläjälle. Mitä lienette meinanneetkaan, jatkaa Moisio tanakasti. Sano vaan tässä koko kylän kuulen, että jos onnettomuus sattuu, niin minä kylän vanhimpana vedän teidät oikeuteen siitä, että olette ihmishengistä vetoa lyöneet. Moisio puhuu oikein, huudetaan useammalta taholta. Päälliköt kääntyvät toisiinsa ja alkavat hiljaisesti neuvotella. Ka, olkoon männeeksi, sanoo Väntti hetkisen päästä ja ojentaa Falkille kätensä. Me tässä kaikkein nähden puramme vetomme, Falkki selittää, ettei kenenkään tarvitse meitä syyttää. Toinen asia on, suostuvatko laskumiehet sen vuoksi kilpailuaan heittämään. Se on nyt heidän asiansa, kaikkein silmät kääntyvät kilpailijoihin, jotka seisovat vastakkain, kumpikin sakkinsa ympäröimänä. Tämä poika ei pelkään vaineja, eikä aio itsekään vainajaksi tulla. Kyllä se vaan laskee, huutaa ylimielisesti toinen kilpailijoista, jolla on tulipunainen takki. Peruutukaa te, sanoo Moisio Olaville. Ei tuo toinen yksin viitsi laskea. Tiedättehän itsekin, ettei tästä yläkoskesta ole kukaan ennen uskaltanut, eikä ole uskaltamista. Olavi tarkastelee mietteissään yläkoskea, ympärillä olevat jännittyneinä odottavat. Te puhutte oikein, sen minä tunnustan kaikkein kuulen, sanoi hän vihdoin. Mutta tämän asian suhteen on niin määrätty, että tänään uskalletaan sellaista, jota ei kuka tahansa uskalla. Siksi sitä ei voi peruuttaa. Jatkaa hän niin selvällä ja korkealla äänellä, että sen kuulee jokainen sillalla seisova. Moisio vetäytyy sanakaan sanomatta takaisin. Kumpi ensiksi laskee, kysyy Falkki. Kyllä minä olen niin ajatellut, että minä laskisin, sanoo Punatakkinen. Sopii hyvin minun puolestani, Olavi virkahtaa. Pankaa edes muutamia miehiä tuohon toisen puolen kossalle vahtiin kaiken varalta, sanoo Moisio päälliköille. Ei minun varaltani, huutaa Punatakkinen kopeasti, ellei tämä naapurikaivanne onkin miehiä. No, minun varaltani sitten, sanoo Olavi lyhyesti. Hyvä se on joka tapauksessa. Miehet etsivät keksejään, sillalla olevat odotellen koskea katselevat. Komea on kohiseva keväisissä vahdoissaan. Sen jäykän niskan yli kaartuu vankka silta. Sillan alla yläkoski jo vauhtiaskeleitaan ottaa ja sitten suoraa uomaa juoksuun ryntää kohisten ja tasaisesti tyrskyillen. Ensin suoraa, sitten puoripyörössä oikeaan, kunnes karkaa vahtopäisenä äkeän linnan kalliota vasten. Se linnakallio seisoi kuin jättiläinen kosken keskellä, Alkeamastaan kohova tuuhea tuomi päälailla kypäränä huojuu. Seisoo ja kosken keskijuoksun kahtia jakaa. Vasemmaiset vahdot suoraan myllynuomaan, oikeanpuoleisesti jyrkkään kallion porattuun tukinoittoväylään. Kiivas on väylässä vesien karku, tulinen kuohujen tanssi, vaan lyhyt kuin elämän ilo. Valkeat vahdot syöksyvät jo pauhaten parjasyltä korkealta kallion kynnältä patamaiseen Eevan pyörteeseen. Siinä talttuvat, tyyntyvät ja sen jälkeen hiljaisempana alakoskena taas eteenpäin vierivät. Sellainen on kohiseva. Yksinään seisoisi linnakallio kuohujen keskellä, elleivät tukkilaiset uittoaikana laskisi sen ja vasemman rannan väyliä tukkia täyteen. Siitä syntyvä kossa on kuin mahtava silta, jota vastaan tukit hurjasti puskevat, ennen kuin porattuun kallioväylään imeytyvät. Yläkoski on kilpaileen määrä laskea, ja hypätä äkäänlinnan kossalle jos hyppäämään pystyvät. Kallioväylässä ei kukaan voi tukilla seistä, eikä Eevan kynnyksessä elävänä säilyä. Vahtimiehet seisovat jo paikoillaan, kilpailijat lähtevät liikkeelle. Olavi vilkaisee ohi mennessään sillalla seisovaan tyttöparveen. Erään poskilta on veri karannut, ja hän luo katsensa alas. Eikö lasketa paria koepölkkyä pyörteiden ja salakivien selville saamiseksi, Olavi ehdottaa. Eiköhän oteta kerta kaikkia maanmittaria, joka merkitsee kivet karttaan. Laskemme sittenkin kartan mukaan, ilvahtaa punatakkinen. Punatakkilaiset nauramaan, kaikki katsovat olaviin. Lievä puna nähtää nuorukaisen kulmille, mutta hän ei virka mitään. Purasee vain huultaan ja kääntyy koskea tarkastelemaan. Punatakkinen häneen ilkkuen silmää ja rientää keksiolallaan laskupuomille. kymmentä syltä sillan yläpuolelle ja hyppää sumalle ja valitsee laskupuun. Paksuhkon, kuoritun kuusen, lyhyenpuoleisen ja kepeästi uivan. Nuorkaisen kasveen yli kiitää omituinen kepeä hymynhäive. Näittekö, virkahtaa joku sillalla naapureilleen. Se ei merkinyt hyvää, kyllä se tietää. Hei vaan, punatakkinen suoltaa puunsa laskuvarpin alitse ja hypähtää pölkylleen. Survasee sitten jaloillaan kiivaaseen pyörintään sorvaa, jotta vesi ympärillä sirisee. On siinä poikaa, huudetaan sillalta. Punatakkinen pysäyttää pölkkynsä pyörimästä, ylpeästi sillalle vilkasee ja viheltää, iskee keksinsä puuhun pystyyn ja astuu pari askelta taaksepäin. Kädet lantioille, katse keksin huippuun, isä meitä hoilottaa. Oletteko pojat ennen sellaista nähneet, joku punatakkinen sillalla huudahtaa? Ei ole nähty, jo on, jo on. Lopettakaa jo, ei se ole isä meitä sellaista varten, sanoo sillalla vakava ääni. Pentelettekö se sinuun kuuluu, luenko minä vai laulan, punatakkinen huutaa. Lopettaa kuitenkin ja irrottaa keksinsä. Silta jo lähenee. Laskia pölkkyinen sillan alle, katsojat kosken puoleiselle laidalle. Jo nielee vihainen virtatukkia ja vesi hyrskähtää saappaille, mutta laskumies seisoo terhakkana. Pauhti kiihtyy, Pölkky katoo Harisallon tapaiseen poikkivuolteeseen. Sillalla kukaan tuskin hengittää. Taas nousee vuolteen alta. Takapää saa aallon harjasta voimakkaan syrjäiskun. Kevyt tukki heilahtaa kalanpurstona sivulle. Lasken asento huojahtaa. Keksi ailahtaa, mutta pian taasen mies varmana pölkyllään seisoo. Syvä hengähdys sillalla. Trallalalalla, hyrähtää punatakkinen, pari keikailevaa tanssiaskelta. Ei ole sysmästä kotoisin, sillalta huudetaan. Jotkut vilkaisevat olaviin. Miltä tuntuu, kun kilpailija kehutaan? Eipä miltään. Nuorukaisen silmä vain tähtää terävästi kuohuihin ja odotuskasvojen jänteitä pingottaa. Samassa pölkky puskee kuohujen salkiveen ja ammahtaa tärskähtäen takaisin. Kiireisiä horjuvia juoksuaskeleita. Keksilyö läiskähtäen kuohuihin, vartalono joutui tanakasti lyöntiin. Mies jälleen suoraksi kohoo, taka askeleita tanssii, pölkkyä kiven vieritse eteenpäin kiitää. Se ei ollut enää leikkiä. Ei, ei, siinä ja siinä, ettei pyllähtänyt. Pölkky kiitää. Laskija taasen varmana seisoo. Uusi tärskähdys. Pölkyn etupää lennähtää kohoksi oikealle. P-m-le, kuuluu kohun keskeltä. Punainen takki kauas kuohuihin suistuu. Sillalla kohahdus, hätääntyneitä liikkeitä, rantatörmillä istuet nousevat, Punainen takki sukeltautuu kuohuista esiin. Voimakkaita uintivetäisyjä. Laskija pääsee suvantoiseen toiseen rantapoukamaan. Sadatuksia. Mies istahtaa rannalle ja kaataa veden saappaistaan. Saa äkeän linnan kossa mieheltä keksinsä. Hattu meni menojaan. Tuulispäänä rantaa ylöspäin rientää. Eikö nyt olisi aika lopettaa, ehdotetaan sillalta. Neuvo äitiäsi, sähähtää hammasten välitse. Taitaisi jo karttakin kaupaksi käydä, joku puoli ääneen virkahtaa. Kun ei ole hattua, niin ei tarvita takkiakaan. Punainen takki nähtää rannalle, sininen paita sumalla vilskaa. Uusi pölkky työntyy vihanvimmalla varpin alitse ja siltaa kohti soluu. Töllistelkää nyt tarpeeksen, että toistakin tunnette, ei halaistua sanaa sillalta. Pölkky kiitää sillan alitse ja puhkaisee poikkivolteen kunnialla. Voimakkaita keksin oikealta, pölkky vasempaan. Ensimmäinen salakivi sivuutuu onnellisesti, vaikka laskijan asento hetkisen huojuukin. Ahaa, ahaa, katsoppas peijakasta. Se lopultakin laskea. Eikös se jo lähtiessään sanotu, että katsokaa, että toistakin tunnette. Joku laskijan ystävä mahtailee. Pölkky kiitää, vartalo sujuu. Keksi vaakasuorana hiljalleen keinuu. Toinen kivi lähenee. Vartalo mataloituu ja vetäytyy hitaasti takaojoon. Ankara törmäys, eteenpäin syöksähdys. Räsähdys. Keksin varsi kahtena. Sininen paita kuohuihin katoa. Siinä se oli. Pääseeköhän se nytkin rantaan. Väkikohisten liikkeelle. Sininen paita kuohuista vilkkaa. Eikä pääse. On aivan uoman keskellä. Miehet hoi, varallanne. Jos se paiskaa sen mällin kalliota vasten. Ei, ei, keskemmältä se menee. Ja meni. Sininen paita kiitää suoraan kossaa kohti, Toinen käsi pui torjuen vahtimiehille nyrkkiä. Mutta miehet eivät välitä. Toinen työtää keksinsä laskien haarojen väliin, kun tämä syöksyy kossaa vasten. Toinen äkkiä niskaan tarttuu. Vetävät. Vesi painaa miestä ankarasti kossan alle. Vetävät. Tuuma tuumalta sininen paita nousee. Mies kahden tukemana rantatörmälle liikkaa. Punaista polvesta pursuu. Ei laske, ei laske ihminen sitä koskea, huutaa särkynyt ääni ja nyrkki viittaa siltaa kohti huutaa ja painautuu aitaa vasten nojalleen. Sillalla hiljaa puhellaan, odotellaan. Olavi etsii keksiään. Hänen takanaan sormielee kalpea tyttö levottomasti vanhahkon miehen takin lievettä ja puhuu hänelle jotakin hiljaa, hiljaa mutta kiihkeästi. Minä vielä kerran pyytäisin, että se lopetettaisiin tähän, sanoo Moisio Olaviin kääntyen. Näettehän, miten toverine kävi. Kyllä minä sen näin, mutta kyllä minun nyt täytyy laskea, vastaa nuorukainen niin kylmän kirkkaalla äänellä, että se miltei teräkseltä he lähtee ja iskee ihmisiin selittämätöntä luottamusta. Lähtee, valitsee pölkyn ja koettelee tarkoisen kantavuutta. Pitkänlaisen, kuorimattoman kuusen, keskipaksuisen ja silmään pistävän syvällä uivan. Ihan erilaisen hevosensa ainakin valitsi. Erilainen taitaa ajajakin olla. Nuorukainen jo lähenee siltaa. Tyynesti, sanaa virkkamatta suoraan koskeen katsellen. Sillan luona vain kerran silmänsä kohottaa ja yhdyttää kalpean tytön katseen. Silmät hymyilevät ja nyökkää tuskin huomattavasti kuin tervehdykseksi. Onneksi olkoon, huutavat katselijat innostuneina, että hän niin kauniisti heille hyvästi heitti. Sillan alitse poikkivolteeseen. Kaikkein katseet jännittyvät. Kuohu halkee pärskähtäen. Syvällä uiva puu tuskin hievahtaa, laskia niin kuin permannolla. Näittekö, näittekö? Kyllä se tiesi, millainen ori kuohuissa kestää. Pölkky kiitää, solakka vartalo kaartuu vasempaan, keksi ilmassa keinuilee. Mutta mitä se meinaa, kun ei aio kiveä kiertää? Vartalo jännittyy, keksi jäykistyy keinumattomaksi. Silmä tähtää tulisesti salakiven pyörteisiin, polvet hiljaa notkistuvat tärskähdys ja notkea hyppy ilmaan. Raskas puu ponnahtaa kyynärän verran takaisin ja nuorukainen putoaa sen selkään. Kuin permannolle ja seisoo kuin permannolla. Sillä lailla, sillä lailla, sepä komeliantti ei ole ennen sellaista nähty. Taas eteenpäin. Kolme ripeätä voimakasta keksinvetäsyä. Pölkky sivuuttaa hipoamatta saman kiven, johon sinipaitainen sortui. Jo laskee, jo laskee kuin poika. Sillalla alkaa käydä yleinen äänensorina. Vauhti kiihtyy. Kaunis vartalo kaartuelee. Sysäys syrjästä. Hän tanssii kuin vietereillä. Taas ylävartalo jännittyy. Keksi lakkaa keinumasta ja polvet lyykistyvät syvään. Päät sillalla kurottuvat. Tärskähdys kuuluu aina sillalle saakka. Hyppy voittaa äskeisenkin. Syöksy askeleita eteenpäin, jo tapaa tasapainonsa, tanssi askeleita taaksepäin, taas pölkky kuohuja ja halkoaa. Jo on koko juupeli ei ole mokomaa tanssimestaria nähty, vaan mällin kallio saas nähdä, kuinka se siitä mällistä suoriutuu. Mällin kallio siinä vartioi, missä koski alkaa kaartua. Pölkky kiitää, vinoa sileäksi hioutunutta kallion seinää vasten. Vartalo ojentuu hiukan oikeaan, hyppy oikeaan, suoraan kuohuihin. Kallio tekee temppunsa ja tärskäyttää pölkyn pään ulospäin. Laskija putoo suoraan sen selkään ja kiitää eteenpäin. Pölkyn latva tärisevää jäähyväistään kallion rintaan piirtää. Mato on miehekseen. Jo nyt kohiseva laskettiin. sillä aletaan hurrata. Nuorukainen kiitää keskiväylää. Koski kaartuu. Äkeän kossa lähenee. Nyt se on jo viimeinen, mutta pahin. Pari kolmen lyhyttä askelta taaksepäin. Tukki törmää suoraan kossaa vasten. Hypähdys, tärskähdys. Juoksu jalkaa miltei pölkyn etupäähän. Siellä vasta vauhtinsa pysähtymään saapi. Pölkky on ponnahtanut parisilta kossasta keskiväylälle ja värisee pitkin pituuttaan kuin pyörryttävän iskun saanut. Sitten jo kallioväylä alkaa imeä. Vahtimiehet seisovat patsaina, silmät selällään. Yksi alkaa huutaa, toinen tarttuu päähänsä ja alkaa hänkin huutaa. Vanha siltä sätkähtää. Herra Jumala, nyt se ei pääsekään kossalle. Kuka huutaa, ken syöksähtää eteenpäin. Kuka kiveksi paikkaansa jähmettyy. Törmillä seisojat alkavat juosta alaspäin. Nuorukainen vilkaisee vielä kerran äkeänlinnan kossalle. Keksi heilahtaa, Päättävä ympäripyörähdys. Mies juoksee nopeasti latvaan päin ja alkaa kiivaasti väylän poikki yläviistoon soutaa. Nyt se aikoo vastakkaiselle kossalle. Ei se sinne pääse, eikä siellä ole edes yhtään miestä. Voi voi, kyllä se nyt menee Eevan pyörteeseen. Kahden kamppailua. Nuorukainen latvaa rantaan päin kiistää. Kallio välä tyveää yhä kiihkeämmin alaspäin nyt jo pölkyn pään vahtoavaan kitaansa tempaa. Pari hurjan kiivasta vetäsyä, sitten pari joustavaa juoksuaskelta. Nuorukainen ponnahtaa keksikoholla ilmaan, lentää kossalle päin, laskeutuu. Keksi iskeytyy kovasti läjähtäen johonkin. Sitten ei sillalle näy mitään, kaikki katoo kossan taakse. Alaspäin juoksua, huutoa. Mutta hetkisen päästä alkavat äkeänlinnan kossamiehet heiluttaa vimmatusti hattujaan, ja mylvinän tapainen huuto kiitää ylöspäin. Mitä se? Jotkut pysähtyvät, toiset yhä kiihkeämmin juoksevat. Silloin kohoaa äkkiä vastakkaiselle kossalle solakka vartalo ja heiluttaa riemuisesti hattuaan sillalle päin. Kaikki pysähtyvät kuin paikkaansa naulatut. Hatut heiluvat, liinat lieskuvat ja valtava riemu huuto kierii rantoja pitkin. Olavi astuu ripein askelin rannalle, mutta kasvot ovat aivan verettömät. Ensimmäinen, minkä hän näkee, on pärämyllyn luona seisova kalpea, liikutuksesta värisevä tyttö. Hän seisoo yksin, muut ovat vielä pitkän matkan päässä. Nuorukainen pysähtyy. Astuakka suoraan vai toisaan ne kaartaa? Tyttö katsoo alas. Nuorukainen lähenee. Tytön katse kohoaa. Läikähtää kerran syvästi ja lämpimästi. Heti taasen painuu, poskille tulvahtavat punaiset ruusut. Nuorukaisen silmä hymyää ja hän kohottaa ohjastuessaan iloisesti hattuaan. Sitten hänet jo nielevät riemuitsevan joukon tervehdyshuudot. Kohisevan laskija, terve, terve, kaikkien laskijain kuningas, ei ole sen vertaista. Levoton joukko tungeksi hänen ympärillään. No oot siellä Jumalan viljalla ruokittu, oot kuitenkin niin, sanoo Väntti ja lyödällä jäyttää Olavia olkapäähän. On yhtenä ilon hykäyksenä koko mies lapikkaineen sikareineen. Ja nyt sinä taisit jo liikanimenkin saada lisää, Valkki. Ette ole enää silkkaa Olavia. Oho, kosken laskiaksi sinut nyt on ristitty. kelpaaka, Käyhän se laatuun. Pankaa vaan kirjoihin, nuorukainen nauraa. Ja nyt mennään myllärille ne kahvit juomaan, Valkki taas sanoo. Kyllä ne nyt kannattaa vaikka kahdesti juoda. Kun Olavi asteli sinä iltana kortteeriinsa, istui Moision kamarin ikkunan pielessä levottomasti odottava tyttö. Ja maantien vieressä odotti ylimmän aidaksen halkeamaan pistetty helottava ruusu. Nuorukainen hypähti ojan yli. Tytön pää vetäytyi verhon suojaan. Ruusu ilmautui rintaan. Kiitollinen katse kiipesi puutarhan rinnettä ylöspäin, mutta ei tavannut ketään. Kamarissa vaipui vaaleakutrinen pää pöydille käsien varaan. Nuori tyttö hyrähti hiljaiseen itkuun. Luku kymmenen päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 11. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Laulu tuli punaisesta kukasta. Miksi sinä tänä iltana niin surullinen olet, Olavi? kysyi tyttö katsoen häntä lämpimästi silmiin. Miksikö minä surullinen olen? puheli nuorukainen kuin itsekseen, leikkien hiljalleen hänen lettiinsä tupsulla ja katsellen surullisesti eteensä. Kumpa minä tietäisin sen itsekään? Etkö sinä ole itsestäsi selvillä? kysyi tyttö. En, en tällä kertaa. Sehän se juuri kummallista onkin. Puhe katkesi. Ei minun sovi sinun surujasi uudella, sanoi tyttö hetkisen päästä. Mutta jos minulla olisi suruja ja minulla olisi ystävä, niin minä kertoisin. Ja saattaisit sen ystävänkin surulliseksi, kun hän ei kuitenkaan ymmärrä. Ehkä hän ainakin koettaisi ymmärtää. Mutta nuorukainen tuskin kuuli, mitä hän sanoi. Hän antoi tytön letin pudota alas. Nojautui taaksepäin toiseen käsivarteensa ja katseli harhaillen eteensä. Elämä on niin kummallista, sanoi hän kuin haaveillen. Eikös se ole kummallista, kun on jostakin pitänyt, ja sitten tuntuu yhtäkkiä niin kuin se ei olisikaan mitään? Tyttö katsoi kysyvin silmin. Esimerkiksi tämä minun elämäni. Se on tähän saakka ollut kuin kaunista satua, mutta nyt. Mutta nyt? Nyt minä en tiedä, mitä se on. Onko se oikeastaan mitään? Kylästä kylään, koskelta koskelle, sadusta satuun. Puhe katkesi taasen. Mutta miksi sinä sillä lailla kulet, kysyi tyttö hiljaa kuin arastellen. Sitä minä olen usein ihmetellyt. Ja minä itse ihmettelen, miksi minun täytyy kulkea, ja että täytyykö minun, ja kuitenkin minun täytyy. Täytyykö sinun? Etkö sinä voisi olla kotonasi, tyttö taasen epäröiden kysyi, Eivätkö vanhempasi vielä elä? Sinä et ole niistä mitään puhunut. Kyllä, kyllä he elävät. Jos olisit heidän luonaan? Minä en voi, sillä ne eivät minua kiinnitä, sanoi hän miltei kylmästi. Etkö sinä pidä vanhemmistasi? Tyttö kummastellen kysyi. Nuorukainen oli hetken vaiti. Kyllä, kyllä minä pidän, niin kuin paljon muustakin. Mutta minua ei kiinnitä mikään ja hän tunsi niin kuin hänen sisässään olisi alkanut paisua ja kuohua jotakin, jota hän oli kauan pidättänyt. Ja minä toivoisin, jatkoi hän kiivaasti, mutta keskeytti lauseensa. Mitä sinä toivoisit? Se koskee sinua, kyllikki, hän sanoi kuin uhaten. Sano vaan, kyllä minä sen voin kuulla, vastasi tyttö pahaa aavistaen. Minä toivoisin, että me eroaisimme vihamiehinä, hän sanoi melkein rajusti. Vihamiehinä, niin. Me tapasimmekin miltei vihamiehinä. Ja jos ero olisi samanlainen, niin se olisi parempi. Miksi? Siksi, sanoko minä suoraan? Sitä minä toivoisin. Siksi, sanoi nuorukainen, katsoin häntä kylmänterävästi silmiin, että sinä olet ollut sellainen kuin minä odotin ja toivoin. Minä olin ylpeä ja onnellinen, kun minä sinun ystävyytesi voitin. Mutta minä luulin samalla voittavani jotain muutakin ja että se muu oli lämmintä, suurta ja kokonaista. Tyttö ei vastannut hetkiseen. Oletko sinä itse ollut lämmin ja kokonainen? sanoi hän vihdoin, väräjävin äänin. En, mutta minä olisin voinut ja tahtonut sellainen olla, vaan sinä olet estänyt. Me olemme nyt olleet viikon toisillemme jotakin, emmekä kuitenkaan ole olleet mitään. Minä olen tuskin uskaltanut sinua kädestä ottaa. Mitä muuta sinun sitten olisi pitänyt? mitäkö pitänyt, omistaa sinut kokonaan, kaikki taikka ei mitään. Tyttö oli vaiti, taistellen sisäistä liikutustaan vastaan. Saanko minäkin sanoa sinulle jotain, kysyi hän hiljaa. Sano vaan, omistaa minut kokonaan. Hän pysähtyi empien, mutta jatkoi sitten kalpein huulin. Tänään omistaa ja huomenna lähteä. Ja ehkä sitten joskus muistella, että olet kerran minutkin omistanut. Minä voisin vihata sinua, näkyi nuorukaisen silmistä, mutta hän ei sanonut mitään. Ainoastaan katsoi. Ehkä et sinäkään ollut sellainen kuin minä odotin, jatkoi tyttö tyynesti. Jos sinä olisit sellainen ollut, niin sinä... Mitä sitten? Huusi nuorukainen kiivaasti kuin syytöstä torjuen. Niin sinä et puhuisi minulle niin kuin sinä nyt puhut, vastasi tyttö kuin vältellen. Ja ehkä se, mistä sinä nyt olet minuun suuttunut, onkin niin, et, et sinä voisi saada enempää kuin mitä sinä voit itse ottaa. Nuorukainen katseli häntä suurin kummastelevin silmin. Ja ehkä et sinä, jatkoi hän tuskin kuuluvalla äänellä, voi ottaa enempää kuin mitä jaksat. Pitää. Tyttö katsoi hämillään alas, tietämättä oikein itsekään, mitä oli sanonut. Hänen vaan oli täytynyt sanoa. Nuorukainen katseli häntä pitkään vaieten, ikään kuin olisi kuullut uutta ja odottamatonta, jota hänen piti miettiä. Minun pitäisi itse tietää, minkä vuoksi en voi pitää, sanoi hän vihdoin. Kyllä minä sen tiedänkin, tyttö vastasi, sillä sinä et tahdo pitää. Niin kuin hieno terävä oka olisi tunkeutunut nuorukaiseen, katkennut ja jäänyt pistämään. He katselivat toisiaan sanaa sanomatta, silmäärä päyttämättä. Ja jos minä tahtoisin, sanoi nuorukainen tarttuen kiivaasti hänen toiseen käteensä, uskaltaisinko minä tahtoa? Veri pakeni tytön kasvoilta, eikä hän saanut sanaakaan sanotuksi. Uskaltaisinko minä, kysyi nuorukainen uudelleen. Eikö jokaisen täydy itse tietää, minkä verran hän uskaltaa? Sain hän vihdoin vaivoin vastatuksi. Oi kyllikki, kyllikki, jos sinä tietäisit, huusi nuorukainen tuskissaan ja tempasi hänen molemmat käteensä. Mutta sitten hän taas ikään kuin jäykistyi. Ja jos minä sinuun ja itseeni nähden joskus uskaltaisinkin. Mutta siinä on vielä joku kolmaskin. Pelkäisitkö sinä häntä? kysyi tyttö terävästi, katsoen häntä suoraan silmiin. En pelkäisi mutta jos hän ajaisi minut pilkaten ulos. Ja jos se pelko olisi esteenä, sanoi tyttö painokkaasti, niin olisi parasta, että et menisikään, sillä kumpaako sinä silloin enemmän rakastaisit, itseäsikö vai sitä, jota luulet rakastavasi? Nuorukainen tuskin kesti hänen katsettaan. Mutta jos minä pelkäisin sinun tähtäsi, sanoi hän miltei lämpimästi, sitä sinun ei tarvitse sillä minä luotan, että et sinä tee mitään ennen kuin olet täysin varma itsestäsi. Ja jos sinä kerran siitä olet varma, ei sinun myöskään tarvitse minun tähteni mitään pelätä. Nuorukainen katseli häntä ihmetellen ja ihastellen. Kuinka kummallinen tyttö sinä kyllikki olet, huudahti hän. Nyt vasta minä alan sinua ymmärtää. Sinä et ole ollut semmoinen kuin minä toivoin, mutta sinä olet enemmän kuin minä toivoin. Kyllä minä tiedän, mitä tämä on sinulle maksanut, enkä minä ole sitä koskaan unohtava. Mutta sitten hän tuli taas sen alakuloiseksi ja tuskaiseksi. Niin kyllä minä nyt sinun tiedän, sanoi hän miltei valittain. Mutta kun minä en tiedä itseäni. Kyllä sinä sen tiedon vielä joskus saat, sanoi tyttö hellästi, kun olisi edes muutamia päiviä enemmän aikaa. Hän mietti hetkiseen syvät rypyt kulmien välissä. Me lähdemme huomenna iltapäivällä. Ja jos minä sitä ennen sen tiedon saan, niin minä koitan käydä ennen lähtöni teillä. Mutta minä käyn aivan viime hetkenä, sillä jos minun käy siellä niin kuin minä pelkään, niin minä en voi viipyä täällä enää hetkeäkään kauemmin. Tyttö nyökäytti päätään, he nousivat. Kyllikki, sanoi nuorukainen liikutettuna, pitäen häntä molemmista käsistä. Voisi käydä niinkin, että tämä on viimeinen kerta, kun minä saan sinua kahden kesken tavata. Älä minua tuomitse, että minä olen se kuin olen. Et sinä voisi toisin ollakaan, sanoi tyttö lämpimästi. Kyllä minä sinua ymmärrän. Ja siitä minä olen aina sinua kiittävä. Ja ehkä, kuka tietää, hänen äänensä katkesi. Hyvästi kyllikki. Oli sunnuntai-iltapäivä, tukkilaiset tekivät lähtöä. Kylän nuoriso, jopa joukko vanhempiakin ihmisiä, oli keräytynyt kohisevan alla olevan Lahden rannatse kulkevalle maantielle lähtiöitä katsomaan. Lahti oli jo tukeista puhdas, miltei tyhjä häntäpuomi liukui miesten vetämänä nopeasti suvantoa alaspäin. Jotkut kulkivat edellä, työnnellen ruohikkoon tarttuneita tukkeja virran Toiset kävelivät jouten rantatörmillä, leikillisiä jäähyväisiä huudellen. Lahden rannassa, katselijain kohdalla, oli yksinäinen tukki päämatalalle matalalle vedettynä. Tukin kohdalla rannalla oli keksi. Se on kosken laskijan, selitti joku. Kuuluu vielä olevan jossakin asioillaan. Joukossa erään sydän levottomasti sykähti. No sitten saamme nähdä sen vielä kerran pölkyllä. Häntä varten kai se on tuo jätetty. Tietysti, mitä se kävellä viitsi, jolla on sellaiset hevoset, tuolta hän jo tuleekin. Nuorukainen tuli kuin raju tuuli rinnettietä alas. Eräs joukossa kalpeni. Hän näki askeleissa, miten asia oli päättynyt. Mitä tavatonta siellä onkaan tapahtunut, kun hän noin kuohuksissaan tulee. Nuorukainen läheni, hänen kasvonsa olivat kuin palttina, huulet yhteen puristetut ja silmistä näkyi silloin tällöin säkenöivä välähdys vaikka hän katsoikin koko ajan suoraan suvannolle. Hän astui joukon ohi hattuaan kohottaen, mutta puoleen katsomatta. Mitä on tapahtunut, kysyivät ihmisten silmät, mutta ääneen ei kukaan sanonut mitään. Kalpea tyttö pelkäsi kaatuvansa ja tarttui rantatien johteeseen. Nuorukainen tempasi keksinsä, työnsi tukin väljälle ja hyppäsi selkään. Sitten hän veti muutamia voimakkaita vetäsyjä ja kääntyi ympäri, katsoen tiellä seisovaan joukkoon, etsi ja tapasi kalpeat kasvot. Hyvästi, sanoi hän hattuaan heilauttaen. Hyvästi, hyvästi, tule toistekin sinä kosken laskia. Hatut heiluivat ja jotkut tytöt liehuttivat liinojaan. Nuorukainen seisoi yhä rantaan päin kääntyneenä ja meloi hiljalleen takaperin lahdelle. Rannalla seisojain olisi tehnyt mieli huutaa hänelle ystävällisiä jäähyväissanoja, mutta kukaan ei saanut sanaakaan suustaan, vaan ainoastaan katsoi kalpeisiin kasvoihin. Ne olivat kuin lumi, kun hän ne kohotti ja katsoi suoraan joukkoon lakaten melomasta. Ne rahat, jotka vastkesta valetaan, ne annetaan vaivaisille. Tytölleni olisin kelvannut, vaan en kelvannut vanhemmille. Se tuli värähdellen kuin vihlova valitus, saaden kuulijat miltei säpsähtämään. Mikä se nyt on, ei se ole ikänä tuolla lailla laulanut. Ole vaiti ja kuuntele. Nuorukainen katseli hetkisen veteen, meloen hiljalleen takaperin ja jatkoi sitten toisella sävelellä. Kosken rannalla kotini seisoo ja vaahto se seinään lyöpi. Maailman koskissa jalkani kastuu, sen tyrskyt ne kasvoille lyöpi. Kuulijat katsoivat hämmästyneinä toistensa silmiin. Se laulaa itsestään. Eikä se ollut kevätpäivä, kun minä tänne synnyin, vaan se oli synkeä syksypäivä, kun minä kulkia synnyin. Äitini itki ja kukkia katsoi, kun mua kuopusta kantoi. Tulipuna kukkaa äitini katsoi, kun mulle rintaa antoi. Nuorukainen oli nyt keskellä lahtea ja meloi taasen hiljalleen. Kalpeat kasvot yhä veteen tähtäsivät. Rannalla ei kukaan hievahtanutkaan, jokainen vain odotti. Se kukka mun tielläni punotti, se oli niin kaunis ja suuri. Sen riemuin rintaani painalsin, vaan siin oli murheen juuri. Sen kukan tähden kotoa läksin, ja isänsä polki alkaa, ja äiti itki ikkunan luona. Nyt sinun surusi alkaa. Joku tyttö pyyhkäsi silmänurkkaansa. Kaikki olivat liikutettuja. Se on se tulipunakukka. tulipuna kukka, tulipuna tulipuna kukka. Sinä sen kukan kyllä tunnet, sinä tyttö, tyttörukka. Hän heilautti nopeasti hattuaan ja kääntyi joelle päin, alkaen ripeästi soutaa. Hatut heiluivat ja liinat liehuivat. Ne liehuivat kauan ja innostuneesti, mutta nuorukainen ei enää katsonut taakseen, vaan souti niin, että vesi kohisi pölkyn nenässä. Luku 11 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 12. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Veden neitoja ahti. Virta vieri hiljalleen. Virta vieri kaisla huojui. Virran toisella rannalla asui vihreä havumetsä. Toisen olivat niityt ja pellot itselleen vallanneet. Viime mainittujen keskitse Muutamia kymmeniä syliä rannasta kulki maantie. Maantietä astui nuori tyttö, levotonna, epäröiden, tuon tuostakin joelle katsoen. Tyttö pysähtyi. Joella kajasti tukkilaisten puomi, toisella rannalla valkoisia keksiä. Ja vielä joku, mies, joka loikoi metsän rannassa pääkäsivarren varassa. Tyttö katseli, mies ei hievahtanut. Tyttö yhä epäröi, astui askeleen, toisen jo takaisin. Astui vihdoin päättävästi maantieltä niitylle ja hävisi puron ojanteeseen, joka kulki sillä kohti suoraan rantaan. Jälleen näkemisen ilo kamppaili loukaton ylpeyden ja katkeruuden kanssa nuorukaisen rinnassa. Hän olisi tahtonut juosta veden yli, rientää vastaan ja sulkea tytön syliinsä, mitään ajattelematta, mistään välittämättä. Mutta välillä oli jotakin, Kylmää ja kirkasta kuin se vesi, joka heidät erotti. Tyttö saapui rannalle, pysähtyi ja katseli veden yli, hievahtamatta, sanaa sanomatta. Nuorukainen ei voinut enää itseään pidättää, vaan ponnahti ylös. Sinä tulit, sanoi hän miltei lämpimästi, astuen rantaan. Tulin. En minä voinut olla tulematta, vastasi tyttö niin hiljaa, että se tuskin kuului toiselle rannalle. Enkä minä sinua ajattelematta. Joki katsoi kumpaistakin silmiin, kumpa minä nyt olisin jäässä. Etkö sinä voisi mitenkään tulla tänne, hetkiseksi vain, kysyi tyttöempien. Sitä minäkin juuri ajattelin. Mutta me emme voisi siellä olla, siellä miehet tulevat heti illalliselta. Hän mietti hetkisen. Etkö sinä tahtoisi tulla tänne, jos minä noutaisin? Täällä on metsä? Uskaltaisiko tulla kopukalla? Kyllä minä uskallan. Nuorukainen otti keksinsä ja irrotti puomista kopukan kaksi kuusennäreillä soutulautaksi yhteen liitettyä tukkia ja souti repäästi toiselle rannalle. Niin kuin hyvä, kauan odotettu sisar, ajatteli nuorukainen, ojentain tytölle molemmat kätensä ja taluttaen hänet kopukalle. Tyttö tarttui lujasti hänen käsiinsä ja katsoi syvälle silmiin, mutta ei puhunut mitään. Nyt sinun täytyy istua tuolle poikkitelalle, et sinä voi seisoa, sillä tämä keikkuu soutaessa. Tyttö istui, nuorukainen sousi. En minä olisi uskonut, että sinä sellainen ystävä olit, sanoi nuorukainen, kun he astuivat rannalle. Ystävä, virkkoi tyttö, luoden hellän kiitollisen katseen, että nuorukainen löysi niin oikean nimen sille, joka oli hänet tänne tuonut ja jonka tähden hän oli niin paljon epäilystä ja tuskaa kärsinyt. Aurinko oli jo mailleen menossa. Kaksi ihmistä saapui hiljaisesti puhellen rantaan. Siellä he vasta ikään kuin havahtuivat ja katsahtivat toisiinsa hämmästyneinä. Joki oli tyhjä, ranta tyhjä, takaisin paluuta ei kumpainenkaan ollut ajatellut. Mitä nyt? kysyivät kummankin silmät. Etkä sinä voi palata tämän puoleistakaan rantaa. Sen minä kyllä ymmärrän, sanoi vihdoin nuorukainen. En. En minä voi kulkea koko vähän kohisevan läpi ja sillan poikki. Ja minun pitäisi viedä mennessäni vasikatkin kotiin. Eikä täällä ole missään venettäkään? Metsä katsoi neuvotonna. Päivän toisella rannalla painautuivat miettimään. Minä niin mielelläni teitä auttaisin, virkkoi joki, Nuorukaisen silmissä leimahti rohkea välähdys. Osaatko uida? Huudahti hän tyttöön kääntyen. Uida? Vastasi tyttö hämmästyneenä. Mutta sitten hänen silmänsä avartuivat ja kirkastuivat. Kyllä, kyllä minä osaan. Ja uskallatko uida? Minun kanssani, jos minä kuletan vaatteesi yli, kysyi taasen nuorukainen. Tyttö värisi ehdotuksen rohkeudesta ja sen salaperäisestä hurmaavaisuudesta, Kyllä minä uskallan, sinun kanssasi, huudati hän, ja he katsoivat toisiaan pitkään. Riisuudu sinä tähän, puheli nuorukainen, ja kääri kaikki vaatteesi puseroosi ja vedä sitten hihat solmuun. Minä riisuudun tuolla alempana, kyllä se hyvin käy. Hän riensi nopein askelin alaspäin, mutta tyttö karahti punaiseksi ja katseli hämillään, niin kuin olisi luvannut semmoista, jota ei voinutkaan täyttää hän katsahti vihdoin neuvotona nuorukaiseen. Tämä istui rannalla, poispäin kääntyneenä ja riisuutui nopeasti. Kuinka minä olen lapsellinen, huudahti tyttö ajatuksissaan ja astui nopeasti rantaan, painautui alas ja alkoi kiireisesti riisuutua. Vesi solahti, nuorukainen miltei hävisi rantakorteikkoon, otti saappaansa ja asetti ne varret kaksinkerroin käännettynä niskaansa kiinnittäen ne toisella saavasremmillä kaulan ympäri. Asetti sitten vaatemyttynsä saappaiden päälle ja kiinnitti sen toisella remmillä leuvan alle. Minä olen jo valmis, huudahti hän olkapäänsä yli, katsellen alaspäin joelle. Tyttö kietoi kiireisesti vaatteensa puseroon. Valkea ruumis värisi kainoutta ja maltitonta uhkarohkeuden riemua. Vesi solahti, valkea varsi katosi aaltoon ui ylöspäin ja kätkeösi korteikkoon. Nuorukainen lähti ylöspäin melomaan, vieno hymy kasvoillaan ja silmät koko ajan rannalla olevaan vaatemyttyyn kiinnitettyinä. Hän tarttui siihen toisella kädellään, sitoi vyöremminsä sen ympärille ja kiinnitti sen omien vaatteitteensa päälle leuvan alitse. Se olikin koko kuorma, kohoten korkealle pään yli. Kyllä ne hyvin säilyvät, nuorukainen vakuutti, kun vaan en hätäile. Hän läksi uimaan toista rantaa kohti, hitain voimakkain vedoin. Tyttö lepäsi liikahtamatta rantakorteikussa, katsellen nuorukaisen uintia. Kuinka kummallinen, voimakas ja rohkea hän on, ajatteli tyttö. Joki ei estä, vesi ei erota. Kaikki taipuu häntä tottelemaan. Sellaisen kanssa ei pelkää mitään. Siellä on hänen vaatteensa, ajatteli nuorukainen, ja minä niitä kuletan. Ja siellä on meidän ystävyytemme, joka alkoi uhmaten, jonka tähden on kuolemaa halveksittu ja rannalla hätäilty, tuskaa ja kärsimystä tunnettu, mielellään sitä kulettaa. Nuorukainen saapui rantaan, irrotti tytön vaatemytyn ja heitti sen varovasti rannalle. Uisitte alemmaksi ja heitti sinne omat pukineensa. Sielläkö sinä vielä olet? huudahti hän toisen rannan ruoikkoon huudahti, vaikka oli koko ajan toivonut, että niin olisi. Niin, vastasi tyttö. Minä en muistanutkaan lähteä. Minusta oli niin hauskaa katsella, kun sinä uit. Tulisinkohan minä sinua vastaan, jos se tuntuisi turvallisemmalta? Kyllä se tuntuisi, tyttö vastasi. Häntä ei enää yhtään kainostuttanut, vaikka nuorukainen katsoi aivan suoraan. Hän tunsi sitä salaista riemua, mitä ihminen tuntee astuessaan arkimaailman rajojen yli, sadun ja seikkailun maailmaan, jossa kaikki on luvallista ja pyhää, ja jossa se tunne, että heitä on kaksi omia salatuita teitään kulkemassa, on kuin puhdistava ja yhteen sulattava tuli. Nuorukainen ui nopeasti tyttöä kohti. Niin kuin veden neito roikossa, huudahti hän ihastuneena, keskeyttäen uintinsa ja ahti aalloissa, vastasi tyttö riemusta säteilevin silmin, heittäytyen uimaan. Hyvinpä sinä vedenneto uitkin, sanoi nuorukainen. He lähtivät rinnakkain toista rantaa kohti. Vesi solahteli hiljalleen. Tytön valkeat hartiat välähtivät tuon tuostakin laineista ja pitkä letti viisti kaarellen veden pintaa, joka paistoi kuin keltainen kulta ilta-auringon valossa. Kuinka kaunista, huudahti nuorukainen katsoen tyttöä silmiin. En minä ole ikänäni mitään näin kaunista nähnyt. En minäkään, vastasi tyttö liikutettuna. Emmekä mekään, hymyilivät puut rannalla. Emmekä me, nyökäyttivät päivännoudot vastakkaisen rannan törmältä. Niin kuin oisimme unhotuksen virrassa, jatkoi nuorukainen, jossa kaikki entinen katoo, kaikki huono ja katkera huuhtoutuu pois, ja me muutumme kappaleiksi sitä samaa luojan luontoa, joka ympärillämme iloitsee. Niin minäkin tunnen, tyttö vastasi yhä enemmän liikutettuna. He saapuivat hiljalleen rantaan. Kuinka kapea se olikin, virkkoi nuorukainen, ja Erkani kaihoisin mielin omia vaatteitaan etsimään. Hän pukeutui kiireisesti ja riensi tytön luo. Saanko minä puristaa veden sinun letistäsi? kysyi hän hellästi tyttö vastasi silmillään. Vesivieri vieri hopea pisaroina nuorukaisen sormien lomitse. Ja nytkö meidän täytyy erota, sanoi Olavi liikutuksesta vavisten. Minä tulen sinua saattamaan tielle saakka. Hän loi vielä kerran joelle kaihoisan katseen, ikään kuin sen ainiaksi mieleensä painaakseen. Ja astuivat sanaa sanomatta ojannetta ylös maantien varteen ja seisahtuivat siihen. Voi Jumala, huudahti nuorukainen, tarttuen hänen molempiin käsiinsä. Kuinka vaikea minun on sinusta erota. Ja minun vielä vaikeampi, sai tyttö vaivoin sanotuksi. Voinko minä ikänä saada sinua mielestäni, sinua ja tätä iltaa? Tytön silmät värähtivät. Hän painoi kiireisesti päänsä alas. Kyllikki, sanoi nuorukainen epätoivosta väräjävällä äänellä. Älä kätke minulta silmiäsi, kyllikki sanoi hän uudelleen, toivo ja epäilys katseessaan. Irrotti hiljaa kätensä ja laski ne kuin kysyen hänen vyötäisilleen. Tytön vartalo värähti. Kädet kohoutuivat nuorukaisen olkapäille ja kietoutuivat hitaasti hänen kaulaansa. Kuohuva ilon hurmaus valtasi nuorukaisen. Hän sulki tytön tulisesti syliinsä, kohottaen hänet kokonaan maasta. Tyttö kietoi käsivartensa yhä lujempaan. Nuorukainen katseli, kuinka tytön silmäin ilme heltyi ja muuttui. Häntä miltä ei pyörrytti ja hän päästi tytön alas. Saanko minä? kysyivät hänen silmänsä. Saat, vastasivat tytön silmät. Huulet yhtyivät. Kun hän ne vihdoin irrotti, olivat tytön kasvot niin muuttuneet, että ne olivat aivan kuin toiset. Hennolle alahuulelle tirahti pienen pieni veripisara. Nuorukainen oli pelästyksestä huudahtaa, mutta sitten hänet valtasi selittämätön huumaus. Tuo punainen oli syvimmän ja salaperäisimmän ystävyyden salaperäinen sinetti. Hän joi kiihkeällä suutelolla veripisaran ja unohtui siihen suuteloon, toivoen, että maailma olisi sinä hetkenä hukkunut. Eikä hän voinut enää sanaakaan sanoa, eikä tietänyt, pitikö hänen olla vai mennä. Kaikki musteni hänen silmissään, ja hän läksi kuin juopunut, horjuen, uskaltamatta taakseen katsahtaa. Luku 12 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 13. Tämä Librivox-äänite on julkista omaisuutta. Nuotiolla Neitokallion luona. Penikulma vuolasta, miltei suoraan vierivää virtaa. Penikulma tasaista, metsäreunaista niittypalstaa sen molemmilla rannoilla. Se on uljas ja mieltätenhoava näky, mieltätenhoava joka aika. Syksyllä syyssä teitten hedelmöittämänä, virta kuin kuohuva runsauden sarvi. Talvella kaupungista palaajat kilpaa jo sillä sen jäätyneellä pinnalla. Keväällä niityille levittäynyt kymi tempaa maamiehen mietteet faarauden maahan. Ja kesällä heinäväki sirkkain laulaessa ja heinän tuoksuessa uneksii paratiisista, jossa ihmisen yhä vieläkin on suotu viettää muutamia päiviä vuodessa. Penikulma virtaa, penikulma niittyä, vain eräässä kohti kaksi niityn vartijaa. Toinen seisoo aivan virran rannalla, jalat vilpoisessa vedessä ja katselee eteenpäin, kurottuneena haaveillen vastakkaisella rannalla olevaa naapuriaan. Neitokallioksi sitä haaveilijaa sanotaan. Se toinen on kylmempi ja ylpeämpi. On väistynyt hiukan rannasta, pitää päätään karskisti pystyssä ja silmäilee pitkien jouhimäntöjen latvain kautta koko lakeutta. Sitä välimäeksi mainitaan. Välimäen rinteessä legotti punerva nuotio, Nuotion ympärillä viettivät tukkilaiset sydänyön hetkeä. Kuka käsi varren varassa loikoen, kellä eväsreppu päänsä alla, ken naapurinsa nojaten. Kymmeniä sinisiä savupilviä nousi piippunysistä ilmaan. Punainen nuotio lekotti ja väliin korkeaksi lieskaksi leimahti. Punaten mäen rinteessä seisovien mäntyjen kyljet ja leikkien salaperäisenä loimona virran tummalla pinnalla. Miehet äänettä piippujaan imivät. Katsokaapas pojat, tuonne kallion laelle, huudahti vihdoin joku joukosta. Aivan kuin se neiti nytkin siellä istuisi ja katselisi virtaa. Useita päitä kohoutui yhtä aikaa. Mutta eikös siellä istukin joku? Kata ja pensas se vaan on, joka siellä nyt istuu. Mutta juuri niillä paikoin se kuuluu se neitikin istuneen. Niin, se on semmoinen tarina, kysyy joku härkämies, joka kulkee vasta ensi kertaansa nuoliojen varsia. Vai tarina? Oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemissa? Huudahtaa eräs vanhanpuoleinen mies. Kyllä se tämä Antti tietää, ettei se mikään tarina ole. Eikä siitä maailman aikoja olekaan, kun se tapahtui. Täsmälleen 14 vuotta, sanoo Antti ja kopauttaa tuhkan piipustaan. Kyllä minä sen muistan niin kuin eilisen päivän. Jaa, kaikkea sitä pitää maailmassa nähdäkin. Oikeinko te sen itse näitte? Kyllähän minä sen näin, ja näinkin niin, etten ole vieläkään saanut niitä kasvoja silmistäni, enkä taida saadakaan. Tuossa kalliolla minä sen ensi kertaa näin, ja silloin sen vieressä istui nuori herra. Osa miehiä oli noussut istumaan ja lataili uudelleen piippujaan. Oliko se sen sulhanen? Sulhanenhan se oli, taikka ainakin sen nimellinen, vaikka en minä sitä silloin tiennyt. Minä vaan lykiskelin tällä rannalla tukkeja ja näin kun ne sinä istuivat rinnakkain. Minäkin istahdin ja panin tupakaksi ja ajattelin itsekseni, että kaiken näköistä, vettä kuin vettä, mitä se katselemisesta paranee. Vaan jotainhan niidenkin pitää kötistä, mitenkäs ne muuten saisivat aikaansa kulumaan. Entä sitten, entäs sitten? Mitäs sitten? Ne tietysti istuivat aikansa ja menivät. Mutta kun minä sitten seuraavana päivänä lykiskelin tällä samalla kohdalla, niin se neiti taas istuu tuolla samalla paikalla, mutta herraa ei enää olekaan. Olavi, joka oli siihen saakka maannut kädet pään alla ja katsellut pilviin, kohoaa äkkiä lyngälleen ja katsoo jännittyneesti kertojaan. Aika lippari tytökseen, ajattelen minä, ja panen taasen tupakaksi. Annas kun viipsii yksinään viisi virstaa kaupungista tänne, Olisihan niitä ollut kallioita lähempänäkin. No, no, ajattelen minä, mitä se sinuun kuuluu. Ja sitten se tuli joka päivä, juuri siinä puolen päivän rinnassa, ja istui ihan samalla paikalla. Mitäs se oikein teki? Ei se mitään tehnyt, istui vaan ja katseli. Taisi Anttia omakseen katsella, joku nuorukainen ilvahtaa. Tehän olitte siihen aikaan vielä nuori mies. Paneppas poika kuolaimet suuhusi, ei tämä ole mikään pilajuttu. Miehet katsahtavat hyväksyen toistensa silmiin. Männyt mäellä ikään kuin huokasevat vienon tuulen löyhän väräyttäminä ja kahden rinnakkain kasvavan petäjän yhteen hankautumisen vieno valitus juoksee kuin orava runkoa myöten alas maahan. Piiput ailahtavat miesten hampaissa. Niin, siinä se istuu, ei puhu eikä laula, mitä lie ajatellut, sen yksin Jumala tietää. Minä sitten eräänä päivänä menen joen yli ja ajattelen lähteä metsämaantilasta voita ostamaan. Tuosta juuri menen ja oikasen tuon kallion vieritsen mantilaa kohti. Se siellä kallion takana tulee minua vastaan ja on puettuna ihan mustiin. No. No sitä minäkin ensin hämmästyn. Kasvoillakin on musta harsa, Mutta voi ihme kuinka kaunis se on niin kuin Herran enkeli ikään. Minä nostan lakkia, ja silloin se nostaa kerran silmänsä ja nyökäyttää päätään. Ja se tekee minuun niin kummallisen vaikutuksen, että minä käännyn ympäri ja jään katselemaan hänen jälkeensä. Oliko se nuori? Nuori, nuori, liekko on ollut vielä kahtakymmentä. Ja minä katselen ja katselen, kunnes se katoaa puiden sekaan. No nyt minä ymmärrän, ajattelen minä, Siltä on isä kuollut taka äiti, siksi noin muustissa käy, ja kulkee täällä suruaan haiduttamassa. Minä mantilaa kohti oikasemaan. Mutta kun pääsen kallion ohi, niin toinen tukkimies tuolla alempana tältä rannalta kirkasee, että nyt se vältti. Niin kuin kivellä olisi minua rintaan jysäyttänyt. Mikä tuli? huudan minä ja juoksen rantaan. Se viskautui kalliolta, huutaa kumppanini ja juoksee kuin hullu rannalla. Me juostaan molemmat, mutta mitään ei näy ja odotetaan, mutta ei nouse pinnalle. Minä kylään, toverini kaupunkiin. Pian se saadaankin ylös, jo ensin aarauksella. Oli painunut kuin kivipohjaan, ihan siihen paikkaansa. Henki vaan ei enää palaja, ei millään kurilla. Mutta kaunis se oli vielä kuolleenakin, voi voi kuinka kaunis. Meidän täytyy virvotellessa sitä vähän riisuakin. Ja niin oli iho kuin valkoinen silkki, niin että ihan synniltä tuntui edes koskettaa tällaisella jätkän kourilla. Kukaan ei virka hetkiseen mitään. Sen surun tähdenkö se itsensä lopetti, joku vihdoin kysyy. Surunpa tähden niinkin, vaan se oli se rakkaus, se rakkaus. Niinkö? Oliko sen hullusti käynyt? Ei, ei mitään semmoista. Se vaan oli niin kiintynyt poikaan, siihen herraan, jonka kanssa silloin istui. Ja poika jätti. Miehet istuvat vaiti. Olavin rinta jyskytti niin, että hän pelkäsi syrjäistenkin kuulevan. Silmät räpähtivät tuon tuostakin, ja hän tuijotti huulet lujasti yhteen puristettuina ja syvä ryppy kulmien välissä tuleen. Se on sitä herrasväen rakkautta, hymähti joku. Ja tyttöväen erittäinkin, jatkoi toinen teeskennellyn hilpeästi, ikään kuin yhteistä alakuloisuutta karkottaakseen. Se on niiden sydän niin kuin niiden taskukellotkin. Puistat pikkusen niin rattaat sekaisi. Sano herrastyttävän rattaat. Ei ne talonpojan tytöt sillä lailla hupsuile. Talonpojan rakkaus on kuin taalalainen seinäkello. Jos se rupeaa konstailemaan, niin sano top tykkänään ja pysäytä tunniksi pariksi, Ravista sitten hiukan ja ärkäsä lujasti, että no, ja pukkaa käymään, niin käypi vaikka takaperin. Se tuntui oikein hyvältä. Jotkut nauroivat ääneen, toiset hiljaa hihittivät. Sen sinä oikein sanoit, tarttui puheeseen muuan lihavahko, isoääninen mies. Minunkin muijeni oli tyttönä pihkaantunut muutamaan maitovelinaamaiseen nulikkaan. Ja lujasti olikin. Ei sitä maitovelillä pitkälle potkita, meinasin minä, Nostin vellikupi syrjään ja otin tytön. Ja hyvästi on mennyt. Ei ole sen koomista sitä vellikuppia on muistellut. Voimakas, vapauttava naurun remahdus joukosta. Oman vellinne kehnoutta taidatte nauraa, sanoi muuan vanha mies. Kaataa solauttaen väärä varteensa kertyneen piipunölyn maahan. Kyllä niitä on talon joidenka viisarit eivät siedä näissä asioissa peukaloimista. Ja sekä miehiä että naisia, jotka eivät tyydy mihin vellikuppiin tahansa. Äänessä värähti sellainen liikutuksen sekainen totisuus, että nauru kuoli miesten kasvoilla. Olavi kääntyi hämmästyneenä ja katsoi puhujaa tutkivasti silmiin. Joku miesukon takana teki salaperäisiä viittauksia osoittain häntä sormellaan. Tunnen ainakin yhden talonpojan, jatkoi vanha mies, joka rakasti nuorena tyttöä, jota ei saanut naida. Ei se kyllä sen tähden itseään tappanut, vaan kolinat ne kävi hänenkin kohdallaan. Möi talonsa, joi rahat ja on kulkenut kaiken ikänsä kuin Jerusalemin suutari, eikä ole voinut sitä tyttöä koskaan unohtaa, hukko vaikeni. Ja taitaa paraillaankin sitä muistella, vaikka on jo vanha mies, sanoi se, joka äsken sormellaan viittoili. Vanha mies painoi päätään alas ja veti lakkia silmilleen, niin että suuri lippa varjosti kasvot kokonaan näkyi ainoastaan, kuinka harmaasänkinen leuka nyt kähteli, ja käsien väliin puristettu messinkihelainen väärä varsi tärisi. Miehet katsahtivat ymmärtävästi toistensa silmiin. Kukaan ei jatka keskustelua. Eihän se taida olla leikkiä sekään, kukin tuntee vaan oman kohtaansa, sanoo lopulta muuan arvokkaan näköinen keski-ikäinen mies. Männyt kummulla huokasevat, ja vieno valitus juoksee taasen oravana runkoa myöten. Aamun sarastus heittää neitokallion rintaan vaalean häiveen. Kaukaan niityltä kuuluu ruisrääkän huuto. On jo aika lähteä, sanoo Olavi ja nousee. Mutta miehiltä nouseminen unohtuu, ja vain kääntyvät päin ja katsovat hämmästyneinä Olaviin. Mikä se nyt tuli? Sehän puhuu samalla väräjävällä tukehtuneella äänellä kuin tuo ukko äsken. No pojat, virkkoo Olavi uudelleen, miltei tuimasti kääntyy nopeasti ja astuu rantaan päin. Miehet katsahtavat vielä kerran hänen jälkeensä, sammuttavat nuotion ja rientävät jälessä. Luku 13 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 14. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Tuomenkukka. kukka. Elää minä tahdon niin kauan kuin nuori olen. Vapaasti hengittää minä tahdon niin kauan kuin minulla keuhkot ovat. Mutta tiedätkö tuomen kukka, mitä elämä oikein on? Kyllä, vastasi tyttö säkenöivin silmin. Se on rakkautta. Niin, rakkautta se on, mutta se on muutakin. Se on nuoruutta ja kevättä ja uskallusta elää, ja se on kohtaloa, joka meitä ihmislapsia yhteen johtaa. Niinkö? Kuinka minä en ole osannut sitä ennen ajatella, ennen kuin sinä sen nyt sanoit? Siksi, etteivät meidän ajatuksemme merkitse mitään näissä asioissa. Me kulemme kuin ilman tuulet tai taivaan tähdet toisistamme tietämättä. Ja me sivuutamme satoja puoleenkaan vilkasematta, kunnes kohtalo yhtäkkiä viskaa valittuunsa kuin salaman välähdyksen silmä silmää vasten. Ja heti sinä hetkenä me tunnemme kuuluvamme toisillemme ja vetävämme toisiamme kuin maneettirautaa. Tulkoon siitä sitten onnea taikka onnettomuutta. Juuri niin minä olen tuntenut, ja tunnen sen nyt yhä selvemmin, sanoi tyttö, puristautuen kiihkeästi likemmäksi. Yksi ainoa hetki sinun sylissäsi on enemmän kuin koko minun entinen elämäni. Ja sinä olet minulle kuin kevät ja kuohuva mahla, josta minä päihdyn ja unohdan kaiken entisen. Ja minä tahdon päihtyä ja hukuttaa kaihoisan kesän ja synkän syksyni ja ilottoman talveni kevään riemuun. Ja minä kiitän kohtaloa, joka sinut minun tielleni toi, sillä ei kukaan ole niin kuin sinä. Eikö kukaan? sanoi tyttö iloiten ja epäillen. Kumpa minä voisin olla sellainen? Sinä olet, sillä jokainen veripisara sinussa on tulta ja rakkautta. Sinun kengän kärkesi kosketus jalkaani on enemmän kuin muiden tulisin syleily. Sinun hengityksesi on kuin salainen hyväily, ja sinun tuomen tuoksusi huumaa minut hulluksi. Älä puhu niin, en minä mitään ole, vaan sinä olet kaikki. Mutta sanon minulle, Olavi, ovatko kaikki ihmiset näin onnellisia kuin me? Eivät. Miksi? Eivätkö ne osaa? Eivät sillä ne pelkäävät olla onnellisia. Voi voi tuomen kukka, kuinka hulluja ihmiset ovat. He kulkevat katkismus ja virsikirja kädessä silloin, kun nuoruus ja rakkaus heitä odottaa. Ja kun he ovat vanhoja ja heidän suonensa ovat lyijyä täynnä, silloin he katsovat kerjäläisen katsein taakseen hukkaan kuluneeseen nuoruuteensa. Ja kun he eivät voi sitä enää takaisin saada, niin he pistävät katkismuksen ja virsikirjan meidänkin käteemme. Niinkö se onkin? Niin se on. Onnellinen on ihminen ainoastaan silloin, kun hän on nuori, kun elämän elohopea hänen suonissaan herkkänä juoksee. Ja uljas on ihminen, kun hän uskaltaa täysin käsin elämältä osansa ottaa, kun hän pelvotta koskia laskee ja tyrskyjä halkoo, niin että vaahtojen pirskeet kulmilla kimmeltää ja elämän kostea virve hänen kasvojaan kietoo ja kiehtoo. Uskallanko minäkin sillä lailla olevi? Sanoinkö uskallakin? Uskallat. Ja juuri sellaisena sinä niin kaunis ja kiehtova oletkin. Kaunis on ihminen, kun hän kokonaan toiselle antautuu. Ei mitään kysy, eikä vastaantia odota, eikä jälkitiliä ajattele, vaan sieluineen ruumiineen elämän syvässä lähteessä kylpee. Juuri niin. Ja tiedätkö, Olavi, sanoi tyttö kiihtyneellä, värejävällä äänellä. Mitä, mitä sitten? Mutta tyttö ei saanut enää sanakaan sanotuksi, vaan hyrskähti itkuun ja upotti polttavat kasvonsa hänen rintaansa, nyykyttää niin, että ruumis värisi. Mitä? Mitä sinä itket, minun tuomen kukkani? Tyttö yhä nyyhkytti. ruumis värisi. En minä itsekään tiedä, kun en minä voi antaa sinulle niin paljon kuin minä tahtoisin. Mutta sinähän olet antanut enemmän kuin minä uskalsin toivoakaan. Vaan en niin paljon kuin tahtoisin. Mikset sinä vaadin minulta enempää? Käske minut kanssasi kuolemaan, niin minä tulen ja syöksyn sinun kanssasi vaikka tuliseen järveen. Tai tukehuta minut tähän paikkaan. Niin kuin nuorukainen olisi istunut tulen ääressä ja tuntenut kuinka sen yhä paisuva, onnensäteinä hänen lävitseen kulkeva lämpö olisi äkkiä pistänyt tulisena kipinänä. Kuinka sinä nyt tuolla lailla puhut? Hän sanoi melkein hätääntyneenä. Sehän on aivan järjetöntä. Järjetöntä se onkin, mutta jos sinä tietäisit, kuinka minä sinua rakastan. Sano yksi ainoa sana, niin minä jätän kotini ja isäni ja äitini, ja kulen kuin kerjäläinen jälessäsi kylästä kylään. Etkö sinä ihmisiäkään häpeisi? Häpeisi? Mitä minä ihmisistä? Mitä ne rakkaudesta tietävät? Tuomenkukka, sanoi Olavi kohottaen tytön päätä kuvasta ja katsoen häntä suoraan silmiin. Olisiko se kaunista? Ei, ei, tyttö painoi päänsä alas. Mutta minä tahtoisin tehdä jotakin, uhrata jotakin sinun tähtesi. Hän oli silmänräpäyksen vaiti, mutta sitten hänen silmänsä säkenöivät. Olavi, nyt minä jo tiedän mitä se on. Minä leikkaan paremmat suortuvat hiuksistani ja sinun pitää teettää niistä joku muista. Minä tiedän, että sellaisia tehdään. Ja sinun Pitää kantaa sitä aina ja muistaa minua silloinkin, kun jo toista rakasta. Voi voi sinua, tuomen kukka. En tiedä pitääkö minun iloita vai itkeä sinun tuollaisista puheistasi, mutta sinä puhutkin, noin vain kevätyön hämyssä. Kun päivä valkenee, niin sinä ajattelet toisin. En, en haudassakaan. Ja kuitenkin se on niin lapsellista. Täytyykö sinunkin saada minulta joku näkyvä merkki? voidaksesi muistaa, että olet ollut minun kanssani onnellinen? Ei. Onko se sitten minulle välttämätön? Ei, ei, kun sinä kerran niin sanot. Minä olen niin lapsellinen. Anna anteeksi, Olavi. Äläkä ole enää surullinen. En minä muuta pyydä kuin saada vaan sinua rakastaa. Ja minä sinua, ilman kysymättä, ajattelematta. Niin, niin. Ja muistaa koko ikäni sitä onnea, minkä minä olen sinulta saanut ja säilyttää sitä pyhänä salaisuutena vielä kuollessakin ja siunata sinua. Mutta sitten hän kohosi kuin säihkyvä raketti kyynärpäänsä varaan. Kuulepas Olavi, sanon minulle yksi asia. Tiedätkö sinä, onko kukaan koskaan kuollut onnesta? En, en, minä ole koskaan semmoista kuullut. Miksi sinä? Vaan jos on oikein onnellinen. En minä sittenkään luule mutta kun surustakin kuuluu kuolevan. Ja jos oikein tahtoo. Riemun hellyyden ja liikutuksen huumaus tempasi Olavin. Tuomen kukka, sanoi hän puristain tytön rajuun syleilyyn. Ei kukaan ole niin kuin sinä. Ja jos se olisi mahdollista, niin en minäkään muuta tahtoisi. Tahtoisitko sinäkin, minun kanssani? Tahtoisin tukehtua sinun tuoksuusi, sinun hiustasi kuumaan hyväilyyn ja se olisikin parempi sekä minulle että muille. Luku 14 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 15. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Sisar Maiju. Kaiho oli astunut hänen sieluunsa, ja hän puheli iltahämärälle, joka kurkisti hänen ikkunastaan sisään ja katseli tarkkaavasti hänen kalvakoihin kasvoihinsa. Minullakin kuuluu olleen sisar, sisar Maiju, puheli hän haaveillen. Niin hän sinulla oli, ja reipas tyttö olikin, virkahti iltahämy. Kyllä minä sen hyvin tunsin. Minä en itse muista niistä ajoista mitään, mutta äiti on kertonut hänestä niin kaunista, niin kuin senkin sen sairausjutun. Vai on äitisi kertonut, sen saattoi arvata. Minä kuulun pienenä sairastaneeni ja olleen jo aivan viimeisilläni. Äiti ja tädit itkivät, mutta lohduttelivat itseään sillä, että Olavista tulee enkeli, joka saapi ruunun päähänsä ja palmut käsiinsä. Ja Maiju sisartani he lohduttelivat, että minä enkeliksi tultuani istun hänen vuoteensa ääressä pahoja unia torjumassa, valkeat siivet hänen suojakseen levitettyinä. Ja jos niin olisi käynyt, niin paljon parempi olisi ollutkin, sanoi Ilta hämy vakavasti. Mutta tyttö, se minun siskoni, ratkesi itkuun ja huusi nyyhkytysten välistä, ettei minusta saa tulla enkeliä, vaan suuri mies. Vielä suurempi kuin isä, suuri ja vahva. Ja heittäytyi kaulaan ja sanoi, ettei kukaan saa viedä olavia, ei vaikka. Oikein sinulle on kerrottu, nyökäytti hämärä. Juuri niin se teki. Ja äitisi ja muut hätäilivät, että tuosta tytöstä se ristin heitti. Eihän se poikaparka saa edes rauhassa kuollakaan. Mutta tyttö, se minun sisareni, koetti minua hyvitellä omine keinoineen. Milloin leuvan alta kutkutteli, milloin mitenkin silmillään ilvehti. Ja minä olin ruvennut hymyilemään, vaikka olinkin kovin sairas. Ja sisareni siitä ilakoimaan, että nyt olavi paranee, ja Olavista tulee suuri ja vahva mies. Ja sitten minä olin alkanut yhä enemmän hymyillä, ja elämä alkoi jälleen hymyillä minulle, ja minusta tuli vähitellen terve poika. Niinhän sinusta tuli. Ja sisarsi tahtoi sinua yksin hoitaa, ei sallinut muiden sattuvankaan. Sellainen se oli sinun majusiskosi. Vaan sitten Maiju kääntyi itse vuoteen omaksi. Ja vaikka oli kovin heikko, niin ei tahtonut päästää minua hetkeksikään silmistään vaan minun piti istua vuoteella hänen vieressään. Ja minä vain hymyilin ja naureskelin. En ymmärtänyt, että ainoa sisäreni oli menoteillään. Olinpa väliin tarttunut leikiten hänen laihaan poskeensa, vetänyt häntä korvalehdestä tai tukasta. Niin sinä olet aina tehnyt, kaikille tytöille, ja hymyillyt. Silloin muut ottivat minut pois hänen vierestään, kun minä semmoinen peto olin. Aivan niin, kumpa olisi myöhemminkin tehty samoin. Vaan Maijupa tarttui minun käteeni, eikä päästänytkään. Ja minun piti istua hänen kuolin hetkenäänkin hänen vieressään. Ja vielä viimeisiksi sanoikseen hän oli hokenut, että Olavista tulee suuri ja vahva mies. Nuori mies vaipui mietteisiinsä. Ja nyt sinä jo olet suuri ja vahva, sanoi Iltahämy, ikään kuin viekotellakseen häntä jatkamaan. Niin, Miksei minun sisareni saanut elää? Kuupa hän nyt olisi elävien mailla? Kuka tietää? Ehkä se oli hänelle parempi, että asia on niin kuin se nyt on. Jos hän eläisi, niin hän olisi nyt parassa iässä. Ja hän olisi minun luonani, ja me asuisimme kahden, emmekä muista välittäisikään. Meillä olisi oma talous, ja hän olisi minulle sisar ja toveri, ja kaikki, minä näen aivan selvästi, minkä näköinenkin hän olisi. Hän olisi pitkä ja solakka, ja hänellä olisi vaaleat hiukset, vaaleat kuin kotipuolemme pellava. Ja suortuvat valuisivat vapaina hartioilla. Ja hän kantaisi päätään koholla. Eihän ylpeä olisi, mutta komea, uljas. Ja silmät, niissä olisi tulta ja veitikkamaisuutta. Ne olisivat syvät, semmoiset, joissa kuvastuu outo, pohjaton maailma ja joiden edessä ei voi hiuskarvankaan vertaa vilpistellä. Aivan kuin äidillä. Paitsi että niissä olisi paljon, hyvin paljon nuoruuden tulta. Melkein kuin kylli... Vai niin, nauroi iltahämy. Vai sen näköinen se sinun sisaresi nyt olisi. Entäs sitten? Ja hänen luonteensa se olisi kummallinen, vallaton, miltei yltiömäinen, Joskus semmoinen, josta vanhat sanoisivat, ettei se sovi kunnon pojallekaan saati tytölle. Mutta hänelle se sopisi. Näin talvella, iltahämärissä, hän tulisi hiihtelemästä ja tormaltaisi sisään, että ovet räikäisivät. Sitten hän kiepsahtaisi polvelleni, heittäisi kylmää hohkavat kätensä olkapäilleni ja kurkistaisi veitikkamaisesti silmiini. No hyvänen aika, veli. Mitä sinä taasen paastoat? mieleni kävisi jo lauhemmaksi. Vakavasti kuitenkin vastaisin. Voi kuinka sinua vielä lapsettaa, Maijukulta. Olet kovin poikamainen. Pidät semmoisten jyryä kätesikin niin kylmää hohkavat. Sinä se vasta jöröjukka olet. Istua murjota täällä kuin mikähän munkki. Toista se on laskea tuolla ulkona rinteitä, että lumi tupruaa. Ja tämä se on raitista. Niin pakisten hän paneltaa kylmät kätensä poskilleni ja sydämeni aivan säpsähtää ja hän katsoo minua veitikkamaisesti silmiin. Vaan silloin minun huono tuuleni onkin jo poissa, ja minä en voi olla nauramatta tuolle tyttöhupakolle. Sinä se olet. Nuori mies vaikeni, hymy kasvoillaan. Ikään kuin painaakseen tämän hilpeän hiihtäjäsisarensa kuvan häviämättömästi mieleensä. Niin, että hän on etupäässä sinun hupiasi varten. Hän, niin kuin kaikki muutkin, kysyi hämärä tiukoin katsein. Hymy pakeni nuoren miehen kasvoilta. Ja se siskosi yhä vain istuu polvellasi ja veitikka hymyilee silmässä. Ei, ei, se jo veitikka katosi ja hymy kuoli. Nythän katsoo minua noilla syvillä silmillä, joiden edessä ei voi rahtuakaan vilpistellä. Olavi, sinusta kerrotaan. Mitä minusta kerrotaan? Hän iskee silmänsä yhä syvempään minun silmiini. Sinusta kerrotaan huonoa, veljeni. Sanotaan että sinä leikit tyttöjen sydämillä. Onko se totta? Minä en voi kestää hänen katsettaan vaan painan pääni alas. Ajattelepas Olavi, minäkin olen tyttö. Se menee kuin piikki minun olemukseni läpi. Voi sisar kulta, jos sinä tietäisit kuinka se asia on ja kuinka paljon minä olen itsekin sen tähden kärsinyt. En minä heidän kanssaan leikkiä tahdo, vaan ainoastaan olla niin kuin veli ja sisar, niin kuin me nyt olemme. Niin kuin veli ja sisar, sanoo hän ja katsoo minua suurin ihmettelevin silmin. Kun et sinä voi olla heidän kanssaan niin kuin veli, pitäisi hän sinun se itsekin tietää. Kyllä minä joskus voinkin. Mutta et koskaan täydellisesti, ja he vielä vähemmän kuin sisaria. Etkö sinä vielä sitä vertaa näitä asioita tunne? En. Kyllähän sinun pitäisi tuntea. Usko sitten minua. Kyllä kai sitä voi olla sisar, kenen kanssa voi. En minä sitä tahdo kieltää, mutta ei koskaan sinunlaisesi kanssa. Ja sitten nuo sinun mustat silmäsi. Minä olen niitä aina pelännyt. Ne vetävät ja vetävät onnettomuuteen. Voy voi voi, sisar rakas kuinka paljon sinä mahdatkaan minua halveksia, sanon minä, ja kätken pääni hänen helmaansa, niin kuin ennen lapsena äidin helmaan. En minä sinua halveksi, vaan minä säälin sinua. Enkä minä voi olla nytkään sinua rakastamatta, sillä minä tiedän, että sinun sydämesi on puhdas ja kaunis, mutta sinä olet heikko, niin kovin heikko. Ja hän silittää viihdytellen minun kuumaa otsaani, niin kuin äiti ennen. Niin, sellainen minä olen, heikko minä olen, M mutta minä lupaan. Älä mitään lupaa, keskeyttää hän miltei ankarasti ja nostaa varottaen sormensa. Sinä olet niin monesti itkien luvannut ja kuitenkin aina kompastunut. Älä lupaa, vaan koeta toteuttaa. Minä koetan. Sinä minun oma ainoa sisareni, ja minä temppaan hänen molemmat kätensä ja suutelen niitä kiitollisena kerta kerran perästä. Aion teillä sellaisiakin keskusteluja, sanoi iltahämy. Nyt minäkin alan toivoa, että sisaresi eläisi. Voi kumpa hän edes tuolla lailla puhelisi useammin sinun kanssasi, niin ehkä sinä olisi aivan toinen mies. Nuori mies istui taasen mietteisiinsä vaipuneena. Mutta sitten hän kapsahtaa ylös ja sytyttää lampun. Sillä ilta on sillä välin pimennyt. Ja hän tulee luokseni, panee käteensä olkapäilleni ja katsoo silmiini. Enkä saa sinua auttaa. Kyllä minä ne sinun mittauslistasi osaan kirjoittaa. Minä en virka mitään. Katson vaan noihin hänen syviin loistaviin silmiinsä. Kiitoksia. Sinä ymmärrät minua. Mutta sinähän oletkin sisar Maiju. Hän istuu pöydän ääreen ja minä katselen, kuinka kevyesti hänen pieni käteensä liitää paperilla. Minä alan selvitellä ylösottokirjojani, ja niin vierähtää hetki toisensa perään. Mutta sitten hän keskeyttää äkkiä kirjoittamisen ja alkaa lörpötellä, että sinä se vasta suuri tukkipäällikkö olet, kun sinulla on oma konttori ja oma sihteerikin. Ei kukaan ole päässyt niin nuorena tukkipäälliköksi, eikä kukaan ole niin komea tukkipäällikkö kuin sinä, jolla on oma konttori ja tällainen konttorisihteerkin pöydän ääressä. Minun täytyy pakostakin nauraa. Eikä missään ole niin herttaista tyttöä kuin sinä, sisar Maiju. Sitten hän käy taas vakavaksi ja katsoo minuun niin kummallisesti, että minä ymmärrän mitä hän tarkoittaa. Mutta kuinka kauan sinä oikein aiot tätä kulkurin elämää jatkaa? Sitä on nyt kestänyt jo kolme vuotta. Onko sitä jo niin kauan? sanon minä hämmästyneenä. Kyllä kai sitä kestää. Jos minä olisin sinun sijallasi, niin minä lopettaisin sen kertakaikkiaan tähän. Ja me menisimme kotiin ja ottaisimme Koskelan haltuumme ja päästäisimme vanhukset rauhaan. Kyllä he ovat jo aikansa raataneet. Minä katson hänen silmiinsä kuin kysymysmerkki. Isäkö? Ole huoletta. Hän on jo aikoja sitten leppynyt ja sekä hän että äiti odottavat vain koska sinä tulet, sillä heikkiveli on kuitenkin liian pehmeä isännäksi. Luuletko sinä niin? Kysyn minä ihastuneena ja hämmästyneenä. Enkä vain luule, vaan minä tiedän sen aivan varmaan. Ja tiedätkö, millainen puuha meitä siellä odottaa? Sinä kylvät peltoihin kylväheinä ja rakennat uuden navetan ja karja lisätään kolminkertaiseksi. Juuri niin. Ja mitä sinä isosta suosta ajattelet? Koska sinä sen aiot kuivata ja raivata? Iso suo, kuinka sinä minun ajatukseni arvaat? Mikse minä arvaisi? Olenhan minä sisar Maiju. Se on kyllä suuri yritys. Isä ei ole koskaan uskaltanut käydä siihen käsiksi. Mutta sinähän oletkin suurempi kuin isä. Suuri ja vahva. Sisar Maiju, huudahdan minä riemun huumaamana. Nyt minun täytyy saada sinua suudella. Ei sinun vertaistasi ole koko maailmassa ja me palaamme kotiin ja seuraavalla viikolla. Kaikki käy niin kuin sinä silloin suunnittelit. Karja karttuu ja pellot laajenevat. Suossa heilimöi tuoksuava apilas ja Koskelan maine vyöryy yhä loitommalle. Ja me olemme niin onnellisia. Sinä emäntänä ja minä isäntänä. Ja me itse vähitellen vanhoiksi ja harmaa hapsisiksi. Mutta meidän lapsemme, oh mitä minä nyt hourailenkaan. Sitä sinun kauniinta hourettasi, josta minä toivoisin pian toden tulevan, hymyili iltahämy, räväyttäen sysimustat silmänsä selkoselälleen. Mutta sytytä jo lampusi. Täällähän on pilkkopimeä. Luku 15 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta, kirjoittanut Johannes Linnankoski. koski luku 16. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Elämän lanka. Jos minä olisin runoilija, niin minä laulaisin laulun. Syvän, sorean ja ihmeellisen laulun. Ja jos minä taitaisin kanteletta soittaa, niin minä sillä lailla lauluni säästäisin. Sinusta ja rakkaudesta minä laulaisin. Minä laulaisin elämän langasta, jolla on valkeat kukat sillä elämän sinä olet, minun tyttöni. Sorea ja vieno kuin elämän hellä ja liittyvä kuin elämän lanka ikkunan pielessä, ja syvä ja pohjaton kuin elämä itse. Mutta sinähän laulatkin, Olavi, sillä sinun puheesi on laulua ja soittoa, vastasi nuori, hentotyttö autuain katsein. Laula minulle vielä. En minä muuta pyydä kuin saada näin sinun jalkaisi juuressa lattialla istua ja sinun lauluasi kuunnella. Jospa sinä voisitkin aina sillä lailla istua. Eikö se ole merkillistä, elämänlanka, että minun piti sinut löytää. Minun, joka jo luulin, että kaikkialla olisi vain syksyn kuihtunutta keltaista verta. Syksyn keltaista verta, sanoi tyttö, katsoen häntä aran kysyvästi silmiin. Olavi, älä pahastu minuun. Oletko sinä rakastanut muitakin? Sinusta on puhuttu niin paljon. Nuorimies oli hetken vaiti. Ehkä minusta onkin puhumista, sanoi hän sitten alakuloisella äänellä. Mutta sano sinä, elämänlanka, minulle. Etkö sinä voikkaan rakastaa minua täydellisesti ja kokonaisesti, tietäessäsi, että olen joskus muitakin rakastanut? Ei, ei, en minä sitä tarkoittanut, sanoi tyttö. Hyväilen hiljaa hänen polviaan. En minä itseäni ajatellut. Vaan? He katselivat tuokion toisiaan äänettöminä. Niin, kyllä minä ymmärrän. Minä ymmärrän sinun katseestasi kaikki. Hän silitteli kuin viihditellen polveansa vasten lepäävää tytön päätä. Elämä on niin ihmeellistä. Ja ihminen itse on kaikkein ihmeellisin arvotus. Minä olen rakastanut, mutta nyt minä olen niin kuin ihminen, joka on vain nähnyt unta kummallisista seikkailuista. Mutta oletko sinä silloin oikein todella heitä rakastanut? Minä tarkoitan antanut kaikki, mitä sinulla on ollut. Voiko sitä sellaista antaa kuin kerran? Se tuli hiljaa. Mutta niin kiintään värähtelevästi, että nuori mies ei äänetönnä eteensä tuijottamaan. Kuka sen ymmärtää? Sanoi hän hetkisen päästä. Minä luulin kaikki saaneeni ja kaikki antaneeni ja olevani köyhä kuin kerjäläinen. Mutta sitten ilmestyit siinä minun eteeni, niin erilaisena kuin muut, ja sellaisia salaisia aarteita täynnä, ettei kukaan ole minulle ennen sellaisia antanut. Ja minä itse tunnen olevani jälleen rikas, nuori ja koskematon, niin kuin vasta nyt astuisin elämän kynnyksen yli. Niinkö? Niin, niin. Rikas sinä oletkin kuin ruhtinas, ja minä olen sinun halpa orjattaresi, joka istun sinun jalkaisi juuressa. Mutta kuinka ihminen voi olla niin rikas? Ja mitenkä se on se koko asia? Sitä minä en ymmärrä. Tiedätkö elämänlanka, mitä minä luulen? Minä luulen, että ihminen on aivan mittaamattoman syvä ja rikas. Että hän on niin kuin luonto, joka on aina nuori ja vain kehityskausia vaihtaa. Luulen, että kaikki, mitä minulle on tätä ennen tapahtunut, on ollut vain kuin keväisen mahlan kuohua. Ja nyt vasta on tullut kesä, se tyyni, lämmin ja onnellinen kesä. Minä olen ollut niin kuin sadun linna, jonka valtasaliin ei kellään ole ollut avainta. Vain sinulla oli avain. Muut ovat olleet esikamareissa. Sinä vasta saliin astuit. Onko se totta, Olavi? Niitä sanoja en minä ikänä unohda. Kyllä se totta on. Vasta sinun kauttasi minä opin tuntemaan, miten salainen, syvä ja ihmeellinen miehen ja naisen väli on, ettei se ole vain satunnaista toistensa tapaamista, vain syleilyjä, suuteloita ja tunteiden kevätouruja, vaan että se on niin kuin hiljainen onni veressä, tai niin kuin nesteet puiden suonissa, näkymätön, mutta kuitenkin kaikki kaikessa, sanaton, mutta kuitenkin kaikki sanova, ilman että huulet kertaakaan liikahtavat. Juuri niin, sanoi tyttö liikutettuna. Etkö sinä sitä ennen tuntenut? Minä olen sen aivan ensi hetkestä sellaiseksi tuntenut. En, en minä ymmärtänyt, että se kuului niin läheisesti meidän koko olemukseemme, että se on elämän ja onnen peruslaki kaikelle, mitä maan päällä on. Vasta nyt minä ymmärrän, että me erillämme olemme niin kuin maa ilman vettä, niin kuin puu ilman juuria ja multaa, tai taivas ilman aurinkoa ja pilviä. Ja nyt minä ymmärrän paljon semmoista, jota en ennen ymmärtänyt, koko elämisen salaisuuden, sen voiman, joka ihmisiä pystyssä pitää. Ja sinä ymmärrät, että se on rakkaus, se suurin kaikista. Mutta miksikäs ihmiset eivät siitä koskaan puhu? Minä tarkoitan oikein siitä itsestä, eikä vain nimestä. Siksi, luulisin minä, että se on liian syvää ja pyhää puhuttavaksi, että se selviää vasta silloin, kun kukin sen omassa kohdassaan tuntee. Ja että kuka sen todella tuntee, hän vaikenee ja ainoastaan elää siitä. Kuulepas, nyt minä muistan jotain. Tapauksen erässä pienessä hatarassa mökissä ja se selittää kaikki. Oletko sinä sen itse nähnyt sen mökin? Olen, olen. Siitä on jo monta vuotta. Se oli eräänä kylmänä talvipäivänä, kun minut lähetettiin sinne asialle. Ikkunan lasit olivat jääkuusia täynnä ja viima vinkui hataruuksissa. Kaksi lasta istui takkakivellä ja lämmitteli kylmästä punaisia paljaita jalkojaan. Toiset kaksi olivat lattialla ja kiistelivät viimeisestä leivän kappaleesta. Olivatko ne niin köyhiä, keskeytti tyttö osanotosta väräjävin äänin. Olivat niin köyhiä. ja vuoteessa lepäsi äsken syntynyt viides ryysien keskellä äitinsä vieressä. Siellä kylmässäkö? Niin, mutta kuuntele nyt loppuun saakka. Pöydän päässä istui mökin mies, ja hän katseli lapsia lattialla, ja sitten äitiä pienoisineen vuoteessa. Katseli ja hymyili ja hänen laihoilla kuivattuneilla kasvoillaan lepäsi selittämätön kirkastus. Entäs äiti? kysyi tyttö jännittyneenä. Eikö sekin hymyillyt? Ja vielä enemmän kuin mies. Hymyili, hymyili. Ne hymyilivät molemmat. Ja siihen hymyyn sulkeutui lapset ja viima ja ryysyt ja kaikki. Ja minä olin niin hämmentynyt, kun en tiennyt mihin katsoa. Kurjaa, ajattelin minä, Ovatko ne niin tylsiä, nuo ihmiset, etteivät osaa itkeä? Mutta nyt minä heidän hymynsä ymmärrän. Heidän välillään oli se, se syvä ja salaperäinen. Siksi mökki tuntui linnalta, ja lapset kuninkaan lapsia, ryysyissäkin. Siksi he hymyilivät. Molemmat olivat hetken vaiti. Nuori mies tunsi, kuinka vieno liikutuksen väristys meni tytön ruumiin läpi, ja sen jatkona hänen oman itsensä läpi nyt minä ymmärrän, sanoi tyttö vihdoin. Miksi sinä sanoit ihmistä niin syväksi ja tutkimattomaksi? En minä vielä äsken sitä niin täydellisesti ymmärtänyt. Ja tiedätkö, Olavi, juuri sellainen köyhä mökin vaimo minäkin tahtoisin olla. Olla jäätä ikkunassa ja ryysyjä vuoteessa, mutta olla. Kimaltelevat kyyneleet vierähtivät hänen silmiinsä. Mitä olla? kysyi nuori mies heltyneenä, ottaen hänen päänsä käsiensä väliin ja koettaen katsoa häntä silmien sisään. Olla se, jota rakastaa, kokonaan ja ainaisesti omana, sanoi tyttö, katsoen häntä tulisesti suoraan silmiin. Olavi lähes säpsähti. Niin kuin siihen onneen, jonka syvillä aalloilla he keinuivat, olisi äkkiä sekottunut jotain selittämätöntä, levotonta ja haikeata, jonka olemuksesta hän ei ollut selvillä, vaan ainoastaan tunsi sen läsnäolon. Ei, ei, vaikkei sitäkään. Mutta olla hänestä se, se joka ryysyihin käärittynä vuoteessa hymyilee, päätti tyttö, kätkien äkkiä päänsä hänen polviinsa ja puristautuen niin lujasti, kuin olisi liittynyt hänen eroamattomaksi jatkokseen. Lamppu oli sytytetty, pieni tuli palaa lekotti uunissa. Tyttö istui tapansa mukaan lattialla, pitäen rakastettunsa jalkoja sylissään ja hellästi esiliinaansa käärittyinä, ikään kuin ne olisivat kuuluneet hänelle. ''Tee sinä vaan työtäsi, en minä sinua tahdo häiritä, puheli tyttö. Minä vaan näin lämmitän sinun jalkojasi ja katselen täältä salaa, kuinka kaunis sinä olet.'' Olavi loi häneen nopean, lämpimän silmäyksen ja jatkoi työtänsä. ''Kuulepas, Olavi, sanoi tyttö hetkisen päästä. Mitäs minä sitten sylissäni pidän, kun sinä olet mennyt?'' Hän katsoi rakastettuunsa avuttomana, kuin neuvoa pyytäen. Nuori mies liikahti levottomasti, aivan kuin olisi kirjoittanut väärän numeron, jota oli vaikea saada pois. Sinä et tietenkään pidä mitään, sanoi hän tuokion kuluttua kepeää leikillisyyttä tavoittavalla äänellä. Eihän sinulla ennenkään ollut mitään. Niin ennen, mutta nyt. Nyt pitäisi olla. Tytön ääni värähti niin kummasti, että nuori mies tahtomattaan ailahti laski kynän pöydälle ja katseli äänetönnä pesässä palavaan tuleen. Niin kuin hän olisi puhellut lapsen kanssa, syvän ihmeellisen lapsen, joka käsitti ja tunsi paremmin kuin moni aikuinen. Mutta niin kuin hän kuitenkin olisi lapsi ja nyt alkaisi tehdä itsepintaisia lapsen kysymyksiään joihin aikuisen oli vaikea vastata lapsen mieltä pahoittamatta. Tyttö katseli häntä pitkään, tutkivasti. Älä ole pahoillasi, Olavi, sanoi hän lempeästi. Minä olen niin lapsellinen. Tee sinä jälleen työtä, teet hän. Muuten minun on niin vaikea olla. Kuinka sinä olet hieno, sanoi nuori mies, puristaen liikutettuna hänen kättään. Kyllä minä vielä puhun sinun kanssasi tästä asiasta, mutta toiste, ymmärrät hän. Kyllä, toiste, toiste, älä ajattele sitä enää. Mutta Olavin korvissa kumisi omien sanojensa onttous, niin kuin hän olisi sanonut vain jotain sanoakseen, lasta viihdytelläkseen. Hän otti jälleen kynän käteensä, mutta ei ruvennutkaan työtään jatkamaan, vaan aivan ajatuksissaan piirtämään ylösottokirjansa laitaan neljätä ja sen keskelle suuria kysymysmerkkejä. Tyttö lähenti he, painoi poskensa hänen polveaan vasten ja ummisti silmänsä. Mutta ajatus teki ankaraa työtä, ja hänen silmissään paloi äkkinäisen mielijohteen lieska, kun hän kohotti päänsä. Olavi, sanoi hän innostuneesti, onko sinulla kovin kiire? Ei, mitä sitten? Hän ymmärsi heti äänestä, että tytöllä oli jotain erikoista. Minä vaan muistin erään vanhan tarinan, ja minä niin mielelläni kertoisin sen sinulle nyt. Oi kerro, kerro, huudahti Olavi, kuin raskaasta taakasta vapautuneena. Sinä oletkin ainoa tyttö, joka osaa tarinoita kertoa, ja itsekin satuja se pitää. Ei tämä ole minun sepittämäni. Minä olen sen muilta kuullut, vakuutti tyttö. No mitenkä se alkaa, sanoi Olavi hilpeästi, ottaen hänen molemmat käteensä omiinsa. Oli kerran, eikös niin? Juuri niin, aivan niillä sanoilla. Oli kerran tyttö ja poika, ja ne rakastivat toisiaan, varsinkin se tyttö rakasti, niin ettei sitä voi kielin kertoa. Hän katsahti Olavin silmiin, nähdäkseen minkä vaikutuksen kertomuksen alku teki kaunisti alkaa, virkkoi Olavi, mutta hänen mielessään alkoi itää salainen ajatus. Ja he istuivat lehtojen rinteillä ja vanhojen koivojen alla ja kertoivat toisilleen onnestaan. Mutta se tyttö ei voinutkaan saada sitä poikaa omakseen, vaan heidän täytyi erota. Ja pojan täytyi matkustaa kavas pois, ja tyttö tiesi, ettei hän saisi enää koskaan armastaan nähdä. Olavin silmät avartuivat. Ja hänen salainen ajatuksensa alkoi ottaa juurta. Jatka, jatka. Kuinka sitten kävi? Sitten tyttö sanoi pojalle, juuri ennen kuin heidän piti erota, Pane minuun joku merkki, että minä tuntisin olevani aina sinun omasi, ettei kukaan voisi sinua minun sydämestäni riistää. Poika mietti hetkisen. Mihinkäs minä sen merkin panen? kysyi hän tytöltä. Tänne, sydämen kohdalle, sanoi tyttö ja tyttö paljasti rintansa, ja nuorukainen veti tupestaan puukon ja piirsi sen terävällä kärellä sydämen kuvan hänen rintaansa juuri sydämen kohdalle. Vieno väristys kävi tytön läpi ja pani siihen merkkiin väriä, niin kuin merimiehet laittavat ankkurin kuvia käteensä. Ja kun hän oli saanut sen valmiiksi, niin hän suuteli sitä merkkiä ja he erosivat. Nuori mies tunsi itsensä liikutetuksi, nyt hän jo ymmärsi. Entäs sitten? sanoi hän hiljaa. Mitenkä sitten kävi tytölle, jolla oli merkki sydämen kohdalla, ja pojalle, joka sen piirsi? Pojalle, sanoi tyttö hämmentyneenä ja koetti miettiä. Siitä ei minun tarinani tiedä enää mitään. Se kertoo vaan tytöstä. Niin, niin, onhan se luonnollista, sillä poikahan meni, sanoi Olavi, vaan tyttö. Tyttö katseli sitä merkkiä joka ilta riisuutuessaan ja joka aamu pukeutuessaan ja oli niin onnellinen, sillä hänestä tuntui, että poika yhä vielä oli sen merkin kautta hänen luonaan. Mutta sitten hänen vanhempansa vaativat hänen menemään naimisiin. Ja vaikka ei tyttö tahtonut, niin hänen kuitenkin täytyi. Mutta hän ei rakastanut sitä miestä, vaan katseli aina salassa rakastettunsa merkkiä ja kuiskaili sen merkin kautta hänen kanssaan ja oli onnellinen. Ja mies? Eikö hän mitään huomannut? kysyi Olavi jännittyneenä. Ei, eivät miehet tavallisesti sellaisia asioita huomaa. Mutta sitten sille tytölle syntyi siitä miehestä lapsi. Niin, tyttöhän vieläkin oli, sillä hän oli rakastetulleen uskollinen. Ja sillä lapsella oli aivan samanlainen merkki ja aivan samalla kohdalla. Mies näki sen merkin. Mikä se on? kysyi hän kylmällä äänellä, se on syntymämerkki, vastasi tyttö. Älä valehtele, huusi mies. Se on perintömerkki ja paljasta paikalla rintasi. Tyttö ei tahtonut, sillä hänen mielestään ei sillä miehellä ollut mitään tekemistä sen merkin kanssa. Silloin miehen hahmo mustui ja hän repäsi tytön vaatteet rikki. Mutta nyt ei tyttö enää halunnutkaan sitä merkkiä salata, vaan seisoi suorana ja vastasi kasvot lumivalkoisina, ennen kuin mies ennätti kysyäkään. Se on minun nuoruuden rakastettuni merkki, että minä aina hänen omansa olisin. Ja niin minä olen ollutkin. Silloin miehen silmät leimahtivat, ja sanakaan sanomatta hän veti puukkonsa ja iski sen merkin läpi hänen rintaansa. Hän aikoi vielä lisätä jotakin, mutta ääni petti. Hän tunsi, kuinka Olavin polvet värisivät hänen rintaansa vasten. Hyvin sinä kerroit, sanoi nuori mies tukehtuneella äänellä, mutta se loppu oli niin kamala. Ei, ei se kamala ollut, vaan ihana. Ei tyttö muuta halunnutkaan, vaan kuoli hymy huulillaan. Niin kuin ainoastaan onnelliset kuolevat. Eikä se vielä siihen loppunutkaan, sillä on vielä jatkoa. Vielä jatkoa, huudahti Olavi hämmästyneenä, voimatta aavistaa, mitenkä tyttö aikoi tarinaansa lopettaa. Niin, jatkoi kertoja. Sillä tyttö tuli nyt kuolemansa jälkeen taivaan portille, ja siellä oli pyhä Pietari vastassa, niin kuin se aina on. Et sinä tänne pääse, sanoi Pietari, sillä sinulla on nuoruuden himon merkki rinnassasi. Mutta isänjumala kuuli sen istuimeltaan, sillä taivaan salin ovi oli raollaan. Avatkaa ovi, sanoi hän ja katsahti tytön rintaan, eikä tyttö yhtään pelännyt. Etkö sinä näitä asioita sen paremmin ymmärrä, sanoi Herra Pietarille nuhdelleen. Hän on nuoruutensa rakkaudelle uskollinen ollut. Astu sisään, tyttäreni. Molemmat olivat vaiti. Hiilloksen sininen lieska leikki punaisella pohjalla uunissa. Kiitoksia, elämän lanka. Kyllä minä nyt sinun ajatuksesi ymmärrän. Kuiskasi vihdoin Olavi, väräjävin äänin, suudellen tytön kuumia käsiä. Ja kuinka kauniisti sinä sen sanoitkaan. Tokkohan sinä vieläkään kaikkea ymmärsit, tyttö sanoi. Se ei loppunut vieläkään. Eikö vieläkään? Ei. Tyttö irrotti käteensä, ja ikään kuin kooten kaiken sen, mitä hän oli kertomukseensa kätkenyt, hän kiersi ne syleillen Olavin jalkojen ympäri ja katsoi häntä rukoilevasti silmiin. Anna minulle se merkki. Niin kuin kylmä puistatus olisi kiitänyt Olavin läpi, ja sen jälkeen kuuma, ja sitten rinnakkain sekä kuumia että kylmiä. Ei, ei, elämänlanka. Älä vaadi minulta sellaista. Enhän minä edes osaa sellaista tehdä, hätäili hän. Sinä osaat mitä tahdot. Rakkaus osaa kaikkea. Vaan sittenkin, tuon sinun kertomuksesi jälkeen. Sinähän itse sanoit sitä kauniiksi. Niin sitä ajatusta, minkä sinä olit siihen kätkenyt, mutta sanoinhan minä sitä kamalaksikin, sitä erästä kohtaa. Niinhän sinä sanoit, sitä kaikkein kauniinta. Etkö sinä voi antaa? kysyi hän värisevin huulin. Voi voi, sanoi Olavi, ja tuskan hiki helmeili hänen otsallaan. Enhän minä tahtoisi sinulta mitään kieltää, mutta minä en saisi sen jälkeen koskaan mielestäni sitä erästä kohtaa. Minä melkein arvasin, että näin kävisi. Et sinä voi minua ymmärtää, sillä sinä et ole minä. Mutta jotain minun täytyy saada, ja minä voi ilman elää, sanoi hän kiihkeästi. Katsoppas. Hän veti povestaan sinisestä silkistä tehdyn pienen kotelon, joka riippui hänen kaulassaan punaisessa silkkinauhassa punaisinen nauharuusukkeineen. Se ulottuu juuri sille kohdalle, katsopas. Kuinka kaunis, huudahti Olavi, kuin hädästä pelastunut, ottaen kotelon käteensä. Ja sinä tahdot siihen jotakin? Niin. Kiharanko? Oletko sinä niin lapsellinen? En. Niin lapsellinen minä en ole. Kukan? En niinkään lapsellista. Muistovärsyn? En sitäkään, vaan sinut kokonaan. Olavi katsoi hämmästyneenä, tietämättä mitä ajatella. Niin kuin se, josta hän oli koettanut irti ponnistella, olisi vain sitä lujemmin kietoutunut hänen ympärilleen. Etkä ymmärrä? Sinun kuvasi. Mutta minullahan ei ole kuin yksi ainoa, enkä minä ole antanut kenellekään kuvaani pakotti hän itsensä sanomaan. Et, sinä olet säästänyt sen minua varten, sanoi tyttö painokkaasti. Olavia hävetti. Millaiseksi raukaksi hän koettikaan itsensä pakottaa? Miksei hän noussut ylös, temmannut tuota ihmeellistä värjävää lasta syliinsä ja vannannut? Sinä se olet, joka olet minun sydämeni syvimpiä kieliä väräyttänyt. Sinä olet minun ja minä sinun, nyt ja iankaikkisesti. Hän nousi ja äänessä oli tulta. Niin, sinua vartenhan se on otettukin. Sinua eikä ketään muuta. Mutta sanat katkesivat siihen. Niin kuin raskasta hiekkaa olisi valunut hänen suoniinsa. Hän haparoi vapisevin käsin kuvansa pöytälaatikosta ja vaipui sitten kuin halvautunut tuolilleen. Tyttö katseli häntä tähtinä säteilivin silmin. Onnen kirkastus kasvoillaan. Olavi ei voinut sitä kestää, vaan painoi päänsä alas. Mikä minuun on tullut? Miksi minä petän hänet ja itseni? Miksi minä annan kerjäläisen muruja sille, jonka pitäisi kaikki saada? Mutta tyttö piti yhä kuvaa kädessään ja katseli säteilevin silmin vuoroin kuvaa, vuoroin Olavia. Kyllä, se olet sinä, sanoi hän vihdoin, koskettaen kuvaa hiljaa huulillaan ja panneen sen koteloon kotelo katosi poveen. Ja nyt en minä enää mitään pyydä, vaan kiitän sinua koko ikäni. Olet poissa ja sentään luonani. Sinulle illalla maata pannessani puhelen ja aamulla ensiksi sinua katselen ja kuiskailen kanssasi niin kuin ennenkin. Ja kun minut haudataan, niin sekin haudataan minun kanssani. Syvä liikutus oli vallannut Olavin niin kuin joku olisi repinyt häntä kahtia, kolmia, kappaleiksi, hän katsahti tytön kasvoihin. Kuinka ehjää pyhää ja puhdasta kaikki. Miksei hän itse voinut olla samanlainen, mitä kummaa hänelle on tapahtunutkaan? Hän olisi tahtonut heittäytyä lattialle tytön viereen ja sanoa kaikki. Sanoa ja kohota jälleen nuorukaiseksi, puhtaaksi ja kokonaiseksi, ja tuntea niin kuin tuo toinen tunsi, mutta hän ei voinut. Sinut kevät kuusi on ainaisesti ohi, huusi kuin jäätävä viima hänen sisässään. Ja kun tyttö kietoi käsivartensa hänen jalkojensa ympärille, niin hän tuskin uskalsi kumartua hänen yditsensä, laskea kätensä hänen olkapäilleen ja painaa kuin anteeksi pyytäen huulensa hänen otsalleen hiusten rajaan. Kuumia pisaroita alkoi tipahdella hänen polvilleen. Kuumia pisaroita alkoi tipahdella tytön hiuksille. Ne kumpuivat syvistä, värisevistä lähteistä kummatkin, mutta erilaisista lähteistä. Ja vierivät omia uriaan kummatkin. Luku 16 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta, kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 17. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta tummat juovat. Sunnuntai aamu. Tyyni, rauhaisa sunnuntai aamu. Olavi oli juuri ajanut partansa ja istui vielä tukkaansa sukien peilin edessä pöydän ääressä. Niin kuin nuo lahdekkeet hiusten rajassa olisivat syventyneet, ajatteli hän itsekseen. No, miehe kämmältä vain näyttää. Hän pani harjan pöydälle, käänsi hiukan päätään ja katsahti vielä kerran. Taidanpa olla hiukan kalvakkakin, ajatteli hän edelleen. Vaan enhän minä mikään rippikoulupoika enää olekaan. Hän aikoi juuri nousta. Katsopas vielä kerran, hiukan tarkempaan, kehotti peili. Olavi otti harjan, pyyhkäisi pari kertaa viiksiään ja hymyili. Enpä minä nyt enää mitään huomaa. Vai et huomaa, virkahti peili miltei ilkkuen. Vilkaisepas hiukan silmiesi alle, niin kuin suomukset olisivat pudonneet hänen silmistään. Peilistä tuijotti häntä vastaan kalvakka mies, jolla oli vaelluksen ja ristiriitojen viivat kulmillaan ja silmäin alla leveät, tummanharmaat juovat, niin kuin sinetit nimikirjoituksen alla. Onko se mahdollista, huudahti hän, tuntien veren jähmettyvän suonissaan. Onko se ihmeellistä, vastasi peili kylmällä äänellä. Mies peilissä yhä tuijotti tumminen juovineen. Mistä minä ne olen saanut? huudahti Olavi tuskaisella äänellä. Se sinun pitäisi kysymättäsikin tietää, peili vastasi. Sinullakin on nyt merkki, pyytämättäsi. Mies peilissä tuijotti, tummat juovat tuijottivat. Hän olisi tahtonut kääntää päänsä toisaanne tai ummistaa silmänsä, mutta hän ei voinut. Sillä hän tunsi niin kuin hänen takanaan olisi seisonnut suuri, ankara mies, ruoska koholla ja komentanut, katso. Hän katsoi. Katso tarkemmin, että opit itsesi tuntemaan, huusi ruoskamies. Katson niiden merkkiesi sisäkulmiin, mitä niissä on. Olavi katsoi. Joukko hienoja veltoja viivoja. Toiset syvempiä, toiset matalampia, toiset suoria ja varmoja, toiset sekavia. Kylmä hiki alkoi pusertua hänen otsalleen luenne, huusi takana seisova. Mahdotonta, ne ovat niin sekavia. Kyllä minä sen tiedän, sanoi ruoskamies miltei ivaten, mutta lue. Olavi kuuristausi eteenpäin ja koetti tarkata. Montako niitä on? Ei vastausta. Montako niitä on? Kuului kuin jyrähdys. Ja Olavi oli tuntevinaan ruoskan vinhahduksen päänsä päällä. Yhdeksän tai kymmenen paikkeilla, sammalsi hän. Enemmänkin niitä on. Ja tahdotko nyt tietää, mitä ne merkitsevät? En. Sen arvaan, vaan minäpä sanon, ettei mitään unohtuisi. Ensimmäinen? En minä tiedä. Sinä kyllä tiedät. Säihkyvät silmät. Se oli niin kuin ruoskan läjähdys, joka sai hänen vaistomaisesti painamaan päänsä alas. Ja niitä seurasi toinen toisensa jälkeen. Solakka vartalo ja hyväilevät suortuvat. Kyyneleitä ja tyhjiä lupauksia. Kauneuden janoa. Valeveljeyttä. Valloitushalua ja itsekkyyttä. Sammuvia lapsuuden ääniä. Mielikuvituselämää ja itsensä pettämistä. Jo riittää. Ei vielä. On vielä ynnä muuta, ynnä muuta, jota tuskin muistatkaan. Älä piinaa minua, huusi Olavi kuin uhaten. Itse sinä itseäsi piinaat, katso tarkemmin, ynnä muuta, ynnä muuta. Älä piinaa minua, karjasi Olavi, kuin sydämeen haavoitettu peto, tempasi peilin pöydältä ja lennätti sen uunia vasten, niin että sirpaleet helähtivät lattialle. Hän oli ponnahtanut seisoalleen, veri kuohui ja silmissä paloi tumma lieska. Entä sitten, huusi hän uhmaavalla äänellä ja jalkaansa lattian polkaisten. Itse minä merkkini kannan ja kannan pää koholla. Sanoi, tempasi hattunsa ja syöksyi tuulena ulos. Luku 17 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 18. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Kaksi ihmistä. Juna juoksi, penger jyrisi, vaunut hiljaa keinahtelivat. Erässä vaunun osastossa oli ainoastaan kaksi ihmistä. Toinen oli nuori rouva, jonka suuret siniset silmät näyttivät alati katselevan jonnekin kauvas. Häntä vastapäätä istui nuori mies, Siinä te epäilemättä olette oikeassa, vastasi nuori mies. Ja siitä ehkä olisi paljonkin sanomista, vaan tuskinpa minun sopii ruveta teidän kanssanne sellaisesta asiasta keskustelemaan. Hän sanoi sen lämpimällä ja kunnioittavalla äänellä, mutta hänen suupielissään väreili salattu ylimielisyys ja uhka. Eikö jokaisen sovi lausua vapaasti mielipidettään, sanoi nuori rouva. Minä puolestani ainakin olen iloinen tavatessani ihmisiä, joilla on mielipiteitä, muuten, jatkoi hän matalammalla äänellä, leikillinen hymy haaveilevissa silmissään. Luulin minä teidän voivan lausua minulle ajatuksenne lupaa kysymättä. Eihän meidän ensi tapaamisemmekaan sattunut aivan luvan perusteella. Vieläkö te sitä muistelette, nauroi nuori mies. Sehän kuuluu kokonaan, herra Hanssonin aamorin ansioluetteloon. Minkä minä sille voin, ettei herra Aamor se ymmärtää luvasta ja sopivaisuudesta vähäkään, vaan syöksyy teidän kimppuunne ja minä itseäni esittelemättä riennän avuksenne. Hän sanoi sen niin leikillisellä hilpeydellä, että nuori rouva ei voinut olla nauramatta. Teidän miehenne sitten on niin hyvän tahtoinen, että kutsuu minut teidän kotiinne. Ja te, rouva, suvaisitte tuon pikku tapauksen johdosta olla minulle sivistymättömälle tukkilaiselle ystävällinen. Se asia on ollut ja mennyt, kyllä minä aina asemani muistan nuori rouva katsahti häneen pitkään, terävä katse silmissään. Miksi puhutte tukkilaisesta ja sivistymättömästä? Teidän huulillanne se kuuluu pikemminkin ylimielisyydeltä ja ivalta kuin vaatimattomuudelta. Niinkö? Siinä tapauksessa pyydän anteeksi. Se ei ainakaan ollut tarkoitukseni. Ja minä kiitän teitä, rouva, siitä suosiosta, että puhelette minulle niin kuin ei tässä istuisikaan tukkilainen ja hieno rouva, vaan ainoastaan kaksi ihmistä. Aivan niin. Kaksi ihmistä. Kuinka sattuvasti te sanoittekaan? Nuori mies loi häneen nopean tutkivan syrjäkatseen, ja hänen suupielissään väreili taasen ylimielisyys, salattu iva ja uhka. Ja se asia, puheli hän aivan kuin muuttuneella äänellä, josta meidän keskustelumme lähti, sekin koskee kahta ihmistä. Niitä ihmisten välisiä suhteita, joissa kolmannella ei ole mitään sanomista. Sanotteko, rouva? Hän keskeytti, sillä junapalvelija tuli vaunuun lamppuja sytyttämään, mutta jatkoi sitten matalammalla äänellä. Liekit syttyivät. Kylmä puu sai lämpimän sävyn. Koko vaunu muuttui kodikkaaksi. Ja minun mielestäni, vastasi nuori mies miltei kuohuvalla lämmöllä, se on koko meidän elämämme päätekijä, josta meidän kohtalomme riippuu yhtä tinkimättömästi kuin vuoden tulo taivaan ilmoista. Vaan hän ei sovi sanoa, ja miksikä ei, jos se totta on? Siksi, ettei tässä ole kysymys totuudesta, vaan hyvin kasvatetuista lapsista, joille haikara tuopi veljet ja sisaret ja aapiskirjan kukko lahjoittaa pikkulantit, jatkoi hän miltei karmivan ivallisesti. Rakkaus. Sehän on pieni kiltti lapsi, jota me kasvatamme ja koulutamme kuin penikkaa, suokaa anteeksi rumasana. Sitä siistitään ja kammataan, opetetaan sokerinpaloja ottamaan ja kiittämään. Sitten huopatossut jalkaan, punainen silkkinaho kaulaan, nyt kaduille ja kujille ja talutusrihma ensimmäisen vastaan tulien käteen. Katso, tuleva haltias, jota sinun pitää kuolemaasi asti rakastaa. Nuori rouva puri huultaan, voimatta estää hymyn kuoppiensa väreilemistä. Ettäkö puhu liian rajusti, ettäkö suorastaan liioittelekin? Ehkä. Suokaa anteeksi, jos loukkasin tunteitanne, ja kuitenkin minun täytyy sanoa, että se on tämä pieni lapsi, joka taluttaa meitä, emmekä me häntä. Me olemme ylpeitä kuin jumalat, mutta rakkauden edessä me matelemme matoina maassa. Me miehet olemme voimakkaita kuin leijonat, mutta kuitenkin voi hento tyttönen yhdellä suortuvainsa hapsella vetää meidät vaikka kadotukseen. Ja mitä teihin naisiin tulee? Niin, siitähän minulla ei ole oikeutta mitään sanoa. Juna kiiti sillan yli puhujain ääni hukkui teräskiskojen säästykseen. Sanotteko niin vakaumuksesta, kuului taasen nuoren miehen kiinteä ääni, vaiko ainoastaan sen vuoksi, että olemme maailman ajan sellaiseen puhetapaan tottuneet. Kyllä minä vakaumuksesta sanoin, vastasi nuori rouva terävästi. Siinä tapauksessa minä pyytäisin kysyä, mitä hyötyä tuosta jostakin on meille ollut. Sitäkö, että punastumme, koska meitä on opetettu punastumaan? Tai että huulemme sanovat ei, vaikka silmämme huutavat, minä odotan. Emmekö me kaikista siveyssäännöistä huolimatta ole valmiit mihin tahansa, kun se oikea tulee? Emmekö me ole levottomia kuin kompassin neula, kunnes näytämme pohjoista? Se on sitä, mitä sydämemme janoo. Nuori rouva katsoi hämmästyneenä. Sillä lailla hän ei ollut kuullut vielä kenenkään puhuvan. Mitä hän oikein on, tuo mies? Ja mitä hän tahtoo? miksi minä rupesinkaan hänen kanssaan sellaisesta asiasta keskustelemaan. Ja vaikka minun täytyisikin myöntää, että on tapauksia, jotka oikeuttavat puhumaan, niin kuin te nyt puhutte, sanoi hän torjuen, niin minun samalla täytyy sanoa, että se ei sovi kaikkiin. Ne ovat hetkellisiä tunteita, ja suurin osa ihmisistä ne hillitsee, tietäen, että niin on parempi. Miksi parempi? Sanokaa, kun niin on käsketty. Kuudahti nuori mies ja iva ja uhka väikehti hänen suupielissään. Juna pysähtyi asemalle ja joukko työmiehiä työntyi vaunuun. Nuori rouva huoahti helpotuksen huokauksen. Mutta miehet huomasivat välioven päällä olevan vaalean sinisen taulun. Ja nauraen ja naisten karsinasta sukkeluuksia lasketellen mennäkkolistivat he toiseen vaunuun. Minä taasen loukkasin teitä, sanoi nuori mies omituisella verhotulla äänellä. Mutta älkää itseänne ajatelko, jos teidän avioliittonne on onnellinen, niin kuin se on, niin miksemme silti voi puhua asiasta yleensä, ajattelematta, että te olette naimisissa ja minä naimaton, vaan ainoastaan, niin kuin kaksi ihmistä. Niin niin, niinhän se on, sanoi nuori rouva, mutta hänen levottomuutensa yhä kasvoi. Arvaako hän jotakin. Tarkoittaako hän jotakin? Minusta tuntuu kuin hänen äänessään väreilisi kiva. Minä en tahdo ketään loukata tai lausua ainoatakaan halventavaa sanaa, jatkoi nuori mies hillityllä äänellä. Mutta pitäisikö meidän vaieta nähdessämme satojen syöksyvän onnensa hautaan kuin kalat mertaan? Vai tahdotteko väittää, että merta on kalojen oikea koti, sen vuoksi, että se on vedessä? Te ette saa puhua tuolla lailla, huudahti nuori rouva tuskaisella äänellä, Teidän vertauksenne ontuu, eikä vaan ondu, se on kokonaan väärä. Teidän pitää ymmärtää, että minä ja minun kanssani tuhannet kunnioittavat sitä, mitä te uskallatte sanoa onnen haudaksi. Nuori mies loi pitkän, miltei säälivän katseen. Minähän ymmärrän, mutta miksi te taasen sen itseänne sekoitatte? Minä luulin, jatkoi hän alennetulla äänellä, ja katsoin häntä miltei hypnotisoivasti silmiin. Minä luulin teidän minua paremmin ymmärtävän, melkeinpä hyväksyvän, sillä minun käsittääkseni te naiset olette tässä asiassa vieläkin huonommalla puolella kuin me miehet. Minä luulin, että teille, joilla on hienommat vaistot ja ehkä suuremmat odotukset, pettymyskin on suurempi. Teettekö te meistä pilaa? Tahdotteko te tahallanne minua piinata? En, kuinka minä pilaa tekisin? Mutta itse asia on raikeinta pilaa kuin ajatella saattaa, hänen äänensä oli matala, mutta tunkeutuva kuin pumpuliin kääritty naskalin kärki. Sanokaa rouva minulle yksi asia. Eikö jokaisella nuorella tytöllä ole miehestä ihanne, josta hän haaveilee? Ja eikö hän odota avioliitolta sitä suurta ja pyhää, jolle koko hänen olemuksensa väreilee? On, on. Siinä te totta puhutte, sanoi nuori rouva lämpimästi. Mutta ne ovat tyttöjen haaveiluja, jotka eivät aina toteudu. Eivätkö muka toteudu, Toteutuvathan ne, eikö jokainen meistä kelpaa, jokainen vapiseva vanhus, jokainen kuihtunut ruumis ja jokainen raaka kömpelyhenki. Mehän olemme jumalallista sukua, me miehet, ihanteita kaikki tyyni. Hän sanoi sen niin kylmällä repivällä ivalla, että puistatus kulki nuoren rouvan läpi. Ja te kulette näiden ihanteittenne kanssa kuin kievari kyydillä jonkun tuntemattoman herran kanssa, kapsakit samoilla kärryillä ja te istutte ja puhelette ilmoista ja maisemista, ja muuta yhteistä teillä ei olekaan. Mutta matka sujuu, sillä kärryjen alla on vieterit, ja aikaa myöten ilmautuu lapsiakin, vaikka ette te kaikkina hetkinä voi käsittää, kuinka teillä voi olla lapsia tuon miltei vieraan matkustajan kanssa. Hän katsahti rouvaan kysyvin terävin silmin, ikään kuin hän olisi päässyt siihen, mitä oli tähdännyt. Nuoren rouvan kasvoilla kuvastui yhä suurempi tuska ja levottomuus, Eikö täällä ole liian kuuma, sanoi hän nousten ylös. Aivan varmaan, miten huomaamaton minä olenkaan. Nuori mies reensi ikkunan luo ja avasi sen, mutta jäi ikkunan pieleen nojaten seisomaan ja loi seuralaisensa katseen, jossa ilkamoi ylimielisyys ja salainen voiton varmuus. Nuori rouva seisoi toisella puolella vaunua ja katseli ikkunasta ulos. Tuo mies ahdisti ja veti häntä. Miksi ei edes ketään tule vaunuun, hänen olisi pitänyt vastata, mutta mitä? Saamattomuuden tunne ja yhä jatkuva äänettömyys alkoi lopulta käydä sietämättömäksi. Mutta mitä te tuolla kaikella oikein tarkoitatte? Sanoi hän hermostuneesti, kääntyen ympäri. Minä tarkoitan, uskallanko minä sanoakaan, puheli nuori mies tullen hänen luokseen. Mielipiteet ovat niin erilaiset. Minä tarkoitan, että rakkaus on vapaa, vapaa avioliitosta ja synnistä ja muista ihmisten keksimistä siteistä. Ja te uskallatte tuolla lailla puhua, huudahti nuori rouva tulistuneena. Miksen minä uskaltaisi? Pyydän vain anteeksi, mikäli se teitä loukkaa. Rakkaus ei tunne eikä tunnusta mitään rajoja. Puhutaan sivistyksen ja samansäätyisyyden vaatimuksista ja puhutaan sivistyneiden muka hienommista tunteista. Lörpötystä kaikki tyyni, Hieno neiti voi olla varraltaan siro ja vyötäröltään pyöristetty, ompelijattaren armosta. Ja hänellä voi olla päätäynnä korulauseita ja kirjavernissaa, koulujen armosta. Mutta rakkausasioissa hän voi olla raaka ja kömpele kuin navetta Ja joku sivistymätön piika voi olla kuin notkea koivun virpi, sekä sisältä että ulkoa. Ja hän voi haaveilla tuntikausia kuvin ja tauluin, joita ei tapaa missään kirjassa ja sitähän on luonnon armosta, ja aivan sama on meidän miestenkin laita. Nuori mies puhui yhä hillityllä äänellä, mutta se ääni oli kiinteä, ja sen pohjalla virtasi tulta, ja sen lomitse välähteli salmoita. Ettäkö siis anna sivistykselle mitään arvoa näissä asioissa, kysyi nuori rouva, tietämättä mitä sanoisi, sillä tuo ääni alkoi huumata hänen kuuloaan ja aistajaan, niin kuin kirkonkellojen ääni, kun sitä kauan läheltä kuuntelee. En, enemmän kuin tekään. Te naiset pidätte kyllä kauniista vaatteista ja hienoista huonekaluista, mukavuudesta ja kujertelusta. Mutta ne eivät ole sitä, jota teidän sisimpänne janoo ja jolle te väreilette, vaan hän keskeytti ikään kuin peläten liikojen sanovansa. Vaan miksi te sano suoraan, kun kerran olette jo näin pitkälle sanonut, huudahti nuori rouva. Ja hänen maidon valkeilla poskillaan poloivat tummanpunaiset täplät. Vaan te odotatte miestä, joka kykenee teidät ottamaan. Ottamaan luonnon vapaalla valtakirjalla. Sellaisesta miehestä te unta näette. Sellaisen perään teidän salaisimmat huokauksenne nousevat. Miehen perään, joka ei lepertele, vaan ottaa teidät kahden lämpimän käden väliin. Ja kohottaa niin, että näette taivaan aukeavan ja tähtien tuikkivan. Ja vasta sellaisena hetkenä te tunnette, mitä elämä on, ettei sen salaista voimaa kykene kukaan mittaamaan eikä rajoittamaan. Mutta eikö juna viheltänyt? Eikö asema jo tule? sanoi nuori rouva hätääntyneenä. Ikään kuin pelätän onnettomuutta ja tahtojen ryynätä vaunusta ulos. Ei, ei vielä, tämä on pitkä väli. Hänkin oli nyt levoton ja kiihottunut. Silmät säihkyivät ja poskilla kukkivat kuumat veret. Ja tiedättekö, miksi minä teitä naisia sanoisin, sellaisina kuin te olette saadessanne olla oman luontonne mukaan? Minä sanoisin teitä sabinittariksi. Sabinittariksi? Niin, muistattehan, että heidät ryöstettiin, ja että heidän joukossaan oli sekä puolisoita että neitoja. Ja kun heidän miehensä ja isänsä tulivat heitä takaisin vaatimaan, ja seisoivat miekka miekkaa vasten ryöstäjien edessä, niin nuo neidot ja puolisot juoksivat hajallisin hiuksin ja revityin vaatteen väliin ja vannoivat korkealla äänellä, etteivät he tahdo palata, vaan jäädä ryöstäjänsä roomalaisten luo. Ja jäivät, ja heistä tuli sen kansan esiäidit, joka maailman valloitti. Ontuuko minun tämäkin vertaukseni? En minä tiedä, en minä ole koskaan sitä ajatellut siltä kannalta, vastasi nuori rouva hämmentyneenä. Valaistuslaite oli joutunut epäkuntoon. Kaasuliekit levottomina lepattivat. Molemmat istuivat äänettöminä. Nuoren miehen veri kuohui ja kiihkeä maltittomuus kulki kuumepuistatuksina hänen lävitseen. Nuori rouva nousi seisoalleen, pyyhkien hikeä otsaltaan ja leyhyttäen nenäliinalla viileyttä kasvoilleen. Mutta käsi vapisi ja liina vierähti lattialle. Nuori mies nousi nopeasti oti liinan ylös ja ojensi sen rouvalle. Mutta hän ei ainoastaan ojentanut, vaan tarttui samalla hänen käteensä. Käsi värisi ja väänteli he kuin tuskissaan. Kaksi suurta sinistä silmää katsoi hänen avuttomina. Ettekö pelkää minua, huusi nuori mies miltei rajusti, tarttuen hänen toiseenkin käteensä. Tuskainen tukehtunut huokaus. Nuoren naisen rintakohoili kiihkeästi kuin väsyksiin ajatun otuksen, ja hän puristi tietämättään nuoren miehen käsiä, niin kuin hukkuva puristaa epätoivoissaan, mitä käsiin sattuu. Nuori mies tempasi hänet lähemmäksi, ja hänen käteensä, jotka yhä pitivät rouvan käsistä, kaartuivat taaksepäin sulkeakseen värisevän naisen syleilyyn. Niin kuin Ukon vasama olisi samana hetkenä piirtänyt hänen selkärankaansa pitkin, karsinut oksat ja polttanut ytimen, hän päästi äkkiä kädet irti ja painui itse lysähtäen penkille kurjaa, huusi hän ja löi raivostuneena otsaansa. Miksi matkia roomalaista, kun en kuitenkaan ole roomalainen? Ja tuskinpa tekään tahtoisitte olla mikään sapinitar. Veri oli painut nuoren naisen kasvoilta ja hänen silmissään kuvastui jähmettynyt tuska ja neuvottomuus. Me olemme kurjia kaikki tyyni, puhui nuori mies kuohuvalla raivolla. Niin kurjia, että jos meidän lävitsemme voitaisiin nähdä, niin me emme uskaltaisi astua toistemme eteen. Me olemme sairaita ja meissä on himoa ja salapahan tekijän halua, mutta oikeata roomalaista verta ei pisaraakaan. Älkää puhuko enää, nyyhkytti nuori rouva nenäliinaansa, jos tietäisitte kuinka onneton, kuinka äärettömän onneton minä olen. Miksen minä sitä tietäisi? Me olemme kaikki onnettomia. Minä tiesin, että te ette rakasta miestänne kokonaisesti. Te, mistä te sen tiesitte? huudahti nuori rouva kauhistuneena. Silmistänne. Ne sanovat enemmän kuin sanat. Ja minä tiesin, että te ette rakasta lapsiannekaan. Älkää jatkako. Minä en voi tätä kurjuutta kestää, rukoili nuori rouva. Kyllä te voitte. Ja se onkin jo kestetty. Ja minä tiesin vielä muutakin. Minä näin, että teidän talossanne luikerteli käärme. Se sirosuinen lörppömaisteri, joka sattui olemaan teillä juuri sinä hetkenä, kun minäkin siellä kävin. Minä ymmärsin, ettei teidän miehenne ollut voinut antaa sitä, mitä te kaipasitte, ja te yhä haaveilitte ihannettanne. Ja minä näin yhdellä silmäyksellä, että tuo siloinen fariseus, jolla oli suuta ynnä Goethea, Schilleria ja Rouva von Steinia, ja joka katseli teitä kuin nälkäinen susi lammasta, luuli olevaansa tuo etsitty miehen ihanne. Ja tämän estetiseeraavan raavan lörppöherran minä päätin tallata lokaan, jos minulle siihen tilaisuus sattuisi. Ja näyttää, ettei ainakaan hän voi antaa teille senkään vertaa kuin miehenne. Nuori rouva lyyhistäysi vaunun nurkkaan, niin kuin hän olisi ollut pahan tekijä, jolle tuomiota julistettiin. Se oli pohjaltaan rehellinen ja kunniallinen ajatus, jatkoi nuori mies, mutta siihen sekaantui muutakin, minun omaa kurjuuttani. Minun veressäni kuohui halu tehdä ivaa avioliitosta ja rakkaudesta, ja minun suoniani poltti kiihkeä halu syleillä toisen miehen vaimoa, sillä sitä arvolausetta ei minun kulkian kirjoissani vielä ollut. Mutta silloin ryntäsi minun toinen ihmiseni väliin ja huusi minun korvaani, sinä et ole roomalainen, sillä sinä et tahdo pitää, etkä taistella sen ryöstetyn puolesta, vaan sinä olet samanlainen salavaras kuin kaikki muutkin. Halveksikaa minua, sillä sen minä olen ansainnut. Minäkö halveksisin? Ja teitä? Sanokaa itseänne miksi tahansa. Te kuitenkin olette toisenlainen kuin monet muut. Luulottelua. Tai ehkä sentään. Ehkä minä lopultakin olen rehellisempi kuin monet muut, sikäli että annan joskus tuon toisenkin ihmisen puhua. Sen, joka on iloinut ja kärsinyt, suudellut taivasta ja itkenyt mullassa. Rehellinen te olette, ja suora, siitä minä teitä kunnioitan, vastasi nuori rouva rauhallisempana. Hän oli hetkisen vaiti ja jatkoi sitten kuin arastellen. Ja miksen minäkin voisi olla rehellinen teitä kohtaan? Minun suhteeni mieheeni ja lapsiini ja minun haaveeni ja toiveeni te olette lukenut kuin kirjasta. Ja mitä siihen kolmanteen tulee? Niin, te ette voi ymmärtää, millaista elämää minä olen elänyt. Meitä on satoja, jotka elämme vuosikausia sellaisten lörpötysten varassa. Sellainen on minun kohtaloni ollut. Ja minä olen vain pelännyt ja vavissut, että jos minä joskus tapaisin sen, josta minä olen haaveillut, mitä sitten? Mutta te, te olette tahtonut repiä ne haaveet hajalleen. Tahdotteko sanoa, ettei ihannetta olekaan? Tahdon, sillä me olemme kaikki raukkoja. Toiset meistä eivät uskalla ryöstää muuta kuin silmillään. Toiset kyllä riistävät käsinkin, mutta he ovat kuin salavarkaat jotka jättävät saaleensa heti kun joku heidät huomaa. Jos me olisimme oikeita roomalaisia, niin me astuisimme teidän eteenne, olittepa naineita tai naimattomia, ja sanoisimme, sinä olet minun, ja minä sinut otan, ja te voisitte turvallisina luottaa sellaisiin miehiin, mutta sellaisia ei ole, ja te turhaan odotatte roomalaisianne. Ja mikä tämän kurjuuden ja toivottomuuden loppu on? kysyi nuori rouva kurjuus, sillä me olemme hulluja ja sairaita. Ja se, jota me lääkkeeksi luulemme, rakkaus, se on meissä yltynyt tuleksi, joka ei lämmitä, vaan polttaa ja kuluttaa, niin kuin tuli kuluttaa puun. Puhe katkesi, he istuivat alakuloisina ja masentuneina. Vain yhden kohdan minä tiedän koko rakkauselämässä, joka on kaunista ja puhdasta, puhui taas sen nuori mies. Sallitteko, että minä sen sanon? Ehkä te ymmärrätte minua. Toinen onneton, toista onnetonta. Oi sanokaa, huudahti nuori rouva. Ja hän näki, kuinka noihin äsken tulisina hiilinä hehkuviin silmiin kohosi vieno, surumielinen kimallus. Hän tuli siitä niin liikutetuksi, että tuskin saattoi kyynelien pidättää. Vain yhdellä asteella minä olen huomannut rakkauden kauniiksi, puhui nuori mies. Vain silloin, kun sitä ei ole tyydytetty kun se vasta väräjää nousevana toivona rinnassamme. Kun vain ajatus kuiskaa ja katse tekee hiljaisina pyhiä tunnustuksiaan. Mutta kun käsi koskettaa, repi se kaiken hennon ja hienon hajalleen. Himon viholainen itää ja mustasukkaisuuden orjantappurat kasvavat pistäviä piikkejään ja repivät meidän sydämemme verille. Siihen saakka oli paratiisi ja onnellisuus, mutta silloin ilmestyy käärme ja omena ja enkeli välkkyvin miekoin ja meidät ajetaan armotta ulos, emmekä pääse enää koskaan takaisin. Minä olen yksi niistä, jotka ovat ainaiseksi korpeen ajetut. Oi, älkää puhukon noin. Te kuitenkin edes osaatte puhua paratiisista. On parempi olla siellä, kuin puhua siitä katkerin mielin. Te rouvani, olette vielä aidan tuolla puolella. Tosin valheparatiisissa, jossa huokaatte ja haikaillette, mutta se on luullakseni lopultakin parempi kuin korpi. Menkää miehenne luo. Kyllä hän on yhtä hyvä kuin me muutkin. Mitä ette sieltä saa, sitä tuskin saatte täältäkään. Sillä täällä on maailman markkinat, joilla myydään huonoa tavaraa korkeasta hinnasta. Ken täällä tahtoo kauppaa tehdä, hänen pitää voida nauraa kylmä nauru kaikelle, mitä ympärillään tapahtuu. Ja siihen teillä tuskin on kylläksi kylmä sydän. Ettekö voi muuta sanoa, ainoatakaan lohdullista sanaa, kysyi nuori rouva kuin epätoivaksi kivettyneenä. En. Tai ehkä sentään. Ja aivan varmaankin. Teillä on lapsia, joita ette sano rakastavanne, mutta ne rakastavat teitä ja odottavat äitiään kotiin. Niissä on teidän vertanne, ja ne ovat lapsia, vaikkapa olisivat ventovieraitakin. Kasvattakaa niistä uutta polvea. Tästä vanhasta ei ole muuta kuin leikata ja pätsiin heittää. Kasvattakaa heistä sellaisia, jotka uskaltavat ottamalla ottaa sen, jota rakastavat, ja pitämällä pitää vaikka maailma kaatuisi ympäriltä. Siinä on teille rakkauden ihanetta kylliksi. Kuuletteko? Juhna vihelsi. Hän nousi, tempasi rahalaukkunsa penkiltä ja heitti sen olkapäänsä yli. Ja nyt rouvani eroavat meidän tiemme. Suokaa minulle anteeksi. Te sillä puolen aidan, ette ymmärrä, miten revityitä me tällä puolella olemme. Hyvästi, minun tieni viepi markkinoille. Jos muistelette, älkää pahoin muistelko. Hän puristi värisevää kylmältä tuntuvaa kättä. Rouvan huulet värähtivät, mutta hän ei saanut sanaakaan sanotuksi. Hattu heilahti ja nuori mies riensi nopeasti vaunusta ulos. Nuori rouva näki hänet vielä vilaukselta ikkunan läpi hämärällä asemasillalla. Mutta sitten hän ei nähnyt enää mitään. Kuuma virta himmensi hänen silmänsä. Mikä hän oli, kysyi nuori rouva ajatuksissaan, vaipuen väsyneesti penkille. Hän oli sittenkin roomalainen vastasi hän hetkisen päästä tai ainakin enemmän roomalainen kuin yksikään niistä joita minä olen nähnyt luku 18 päättyy tähän laulu tulipunaisesta kukasta kirjoittanut Johannes Linnankoski luku 19 tämä librivox äänite on julkista omaisuutta. Malja pohjaan. Minä tahdon kohottaa elämän vahtoavan maljan huulilleni ja juoda sen yhdellä siemauksella pohjaan, puhui nuori mies itsekseen. Minä olen sen keväistä mahlaa juonut, valkean välkkyvistä maljoista, ja minä olen sen kuohuvaa olutta juonut punaisen hohtavista laseista. Miksen minä joisi sen väkevää taaria tummista tuopeista ja maistaisi sen humalluttavia pohjasakkoja, minä, niin kuin muutkin. Sillä juoda meidän pitää, kun kerran olemme makuun päässeet. Elämän kuiluihin kurkistaa meidän pitää, jos tahdomme elämää lähteitään myöten tuntea. Juoda hymyilevin huulin ja kulkea tietämme kohotetuin otsin. Malja pohjaan ja naura elämälle, ei sekään sinua itke. Ja nuori mies kulki ripein askelin laitakaupungin katuja, ja saapui sille kadulle, jonka varrella pienissä huoneissa täyteiset lasit helmeilevät, puolihumalaiset tytöt istuvat miesten polvilla, ja ihmiset suitsuttavat sille Jumalalle, joka ei tule koskaan tyydytetyksi. Kirkas kuulakka kesäilta. Päivän äänet olivat sammuneet, kadulla ei liikkunut ketään. Niin kuin nyt olisi ollut sunnuntaiehtoa, ja ihmiset valmistautuneet iltakirkkoon. Hän yksin päivästä erehtyneenä kulkenut arkitamineissa työhön korkea kapea ovi, sen keskellä pieni luukku. Mutta hän kulkee kuin osoitteesta epävarmana, pysähtymättä ohitse, tuntien kuinka rinnassaan kuristaa ja jyskyttää. Se kuohutti. Hän kääntyy harmistuneena ympäri, rientää miltei juosten ovea kohti ja kolkuttaa hätäisesti. Ei risahdusta. Niin kuin tuhat silmää tähystäisi hänen selkänsä takana, tuhat ilkkuvaa silmää, joiden katseita hänen pitää päästä pakoon. Hän kolkuttaa toisen kerran, rajusti ja hermostuneesti. Lyhyt kiusallinen hetki. Sitten oven käyntiä ja nopeita askeleita. Luukkule nähtää auki. Vaideföören rummel, huutaa kimakkanaisen ääni. Proskarde, pakkade ei veek lyngel, odepo eevika minuutten. Luukku lentää paukahtain kiinni. Kuuma veri syöksähtää Olavin kasvoihin. Hän tuntee kiihkätä halua tarttua oveen ja temmata se pihtipielinen kadulle, kaikkiin koko katuvarren rakennuksiin ja hajottaa ne maan tasalle. Ihmetteleviä päitä siellä täällä ikkunoissa. Niin kuin hän olisi pahantekijä, joka on yrittänyt murtovarkkautta keskellä päivää. Hän rientää miltei juosten keskikaupungille. Siellä hänet tapaa uudelleen raiva, loukatun ylpeyden ja uhman raiva. Olenko minä karjapoika? Rivi ajureita, heräs kääntyy päin. Pitäisikö olla? Ei. Miten arvokkain ja puhtaan näköiset kasvut niillä onkaan. Rivien päästä hän sen vihdoin löysi. Lihavan punaisen naaman ja hätäräiset vilkkuvat silmät. Kyllä vaan, kyllä tunnen. kiilva silmä iskee tutunomaisesti. Nuoria tyttöjä, hienoja tyttöjä, eikä rahalla väliä, niinkö? Niin. Herra on hyvä ja istuu. Katu jyrisee niin kuin hän olisi saanut hyvin ansaitun hyvityksen. Portista pihalle. Ajuri nousee, Olavi nousee. Ruoskan varsi koputtelee luukulla varustettua ovea. Flikko näit hemma ny. Luukku sulkeutuu. Mennään. Ajakaa vaikka tulimaiseen kattilaan, mutta ajakaa täältä pian, huutaa Olavi. No no, ei sitä niin heitetä, kun kerran on reissuun lähdetty. Ajuri kääntää kadulle ja kiertää täyttä vauhtia eräälle toiselle pihalle. Olav jää kuin tajutonna kärryjen viereen seisomaan. Taasen koputusta. Sitten nuorekas sointuva ääni. Ja se nuorekas ja aurin passo puhelevat hiljaa tutunomaisesti. Selvä ja nuori, eikä rahasta puutetta, selittää passo. Olavin veri kiehahtaa. Onkohan markkina raavas, josta rietasnaamainen ajuri hieroi kauppaa? Hän aikoo huutaa ajurin pois. Silloin ovi raottautuu. Selvä on, puhelee ajuri kiiluvin silmin. Iltaa, stiikiin varsokuun, hymyili nuori, miltei hienosti puettu tyttö veitikkamaisesti Olavia vastaan. Eteiseen, siitä pieneen salintapaiseen. Väkevä hajuveden tuoksu lemahtaa vastaan, huumaavana ja Olavin levotonta mieltä tyynnyttävänä. Istukaa, mutta miksikäs te noin totinen olette? Henttuko jätti, rukkaset antoi vai? Niin, miten ihmeessä te sen arvasitte? Huutaa Olavi keventyneen mielin. Mikä on, niin että tyttö on noin hilpeä ja alkaa lörpötellä, ja hän tuntee pakottavaa tarvetta itsekin lörpötellä, lörpötellä ja valehdella, muuten hän ei voisi täällä viihtyä hetkiäkään kauemmin. Kuinka minä en sitä arvaisi? Tännehän te aina tulette, kun teidän tulee siellä ikävä. Ja siellä teidän onkin melkein aina ikävä. Oliko se nätti? kysyi hän silmää iskien. Nättipä tietenkin. Melkein yhtä nätti kuin te. Pyh, tyttö purskahti nauramaan. Antoiko se edes suukkoa? Ei, ei, ei sinne päinkään. Ja sitten te nipistitte jotakin toista tyttöä poskesta ja saitte rukkaset. Ihme, millainen arvaaja te olette. Niinhän minä nipistin. Nipistin ja taisin vähän näpistääkin. Eikä muuta tarvittu. Sellaisia ne ovat ne familin naiset. Ties sentään, kuinka ne ovat raaria sen rakkautensa päälle. Niin kuin sitä ei olisi hevosen kuorma vielä hautaankin viedä. He nauroivat molemmat. Toinen kevyttä ilkka naurua. Toinen vapauttavaa maassa maan tavalla naurua. Mitä te mieluimmin haluatte? Sherryä, Madeiraa, Portteria? Minä jo mieluimmin Serryä. Kaikkia, huudahti Olavi. Kaksikymmentä yhteensä, nauroi tyttö. Sai rahat ja katosi. Mitähän tästä tulee? Olavi tunsi joka tapauksessa tyydytystä, että huone oli siisti, melkein hienosti kalustettu ja että tyttö osasi edes puhua. Pullot tulivat, pullot ja lasit. Skool, tyttö kohotti keimeen viehkeästi lasiaan. He joivat. Olavi ensi kertaa iässään. Niin kuin kaikki se karvas ja levoton, mikä hänessä oli lainehtunut, olisi tyyntynyt ja sammunut Sherryn aaltoihin, Ensi kertaa, kun te olette Iisakin kirkossa, nauroi tyttö silmää iskien. Ensimmäistä. Niin kuin pala olisi takertunut Olavin kurkkuun. Kartteko lisää, ehätti hän kiireisesti. Myykkä treenare, lasit kilahtivat. Onko teillä paperossia mukana? Molemmat sytyttivät tupakan. Tyttö nousi rennosti taaksepäin, kohtaen toisen jalkaansa toiselle polvelleen ja puhalleelleen savukiehkuroita ilmaan. Eikös tämä ole erinomainen laitos, puheli hän nauraen. Yleinen hospitaali. Kruunupöllö vaan ei älyä antaa edes ilmaisia huoneita. Te tulette tänne sairaina ja totisina ja levottomina. Ja kaikki te lähdette täältä terveinä ja tyytyväisinä, eikös vain? Kyllä kai. Niin, hitto soi lähdettekin. Ja mitenkä te muuten tulisitte aikaankaan? Kuolisitte kuin kiiskit kuivalla maalla. Ja kuitenkin me olemme muka muita huonommat, Jes sentään niitä familin naisia. Tuostakin kulkee joka päivä ohi muuan assessorin rouva. Ylhäinen ylpeä kuin viirikukko. Ja ukko... Puhukaa jotain hauskempaa, huusi Olavi. Ja hänen täytyi tansen huhtaissa serryllä alas sitä, mikä alkoi uudelleen kohota. Hauskempaa? Kippis. Joo, joo. Hauskaahan teille pitää olla. Laulankos minä vai vihellän? Pidättekö sitä laulusta? Kyllä, kun ette vaan rivoa vai rivoa? Fiin vara. Sohva, sohva, sänky sekä sohva. Eikös meillä ole mööpeleitä? Sänky sekä sohva. Vasa, kelpaaks? Kyllä, kyllä se laatuun käy. Olavia laulun kevyt tanssipolento viehätti. Täkki, täkki, tyyny sekä täkki. Höyhen tyyny ja silkki täkki. Tyynyllä tyttö nätti. Olavin täytyi pakastakin nauraa. Sitten taas puhetta. Naurua, kaskuja. Tyttö oli myötänään äänessä. Lasit kilahtelivat, tupakan savu yhä sakeni. Ties sentään, kuinka minun on palava. En minä viitsit tällä lailla paistua. Kepeämpää minä itseni puen ja paikalla. Tyttö nousi, posket hehkuvina ja silmät loistaen. Hän oli jo aivan nähtävästi humalassa ja katosi viereiseen huoneeseen. Käyhän tämä laatuun, myhäili Olavi, nojautuen veltosti sohvan selkämykseen ja puhallelleen sinisiä savunkiemuroita ilmaan. Kuitenkin tuntui niin kuin hän ei olisi ollut oikein kotonaan. Tyttö palasi kuin ilmestys, kepeästi keikaillen. Jalassa vaaleat tohvelit, käsivarret puoli paljaina ja vaalea, hienoilla koruompeluksilla somistettu ohut viitta ainoana verhonaan. Oh, pääsi Olavilta. Oho, tyttö veikistellen nauroi ja hän sipsutteli punottavana Olavin luo. Nosti ujoilemattoman viehkeästi toisen jalkansa sohvalle ja kumartui Olaviin päin hymy kasvoillaan ja rohkea kysyvä ilme palavissa silmissään. Olavi miltei typertyi. Siinä oli hänen edessään ihmistä, eläintä ja enkeliä, orjatarta ja valtiatarta, ja hullaanuttavaa huumausta, joka hehkui, kietoi ja kiihotti. Mutta sitä kesti vain muutamia silmänräpäyksiä. Häntä raivostutti oman kiihtymisensä tunto, ja häntä iletti palavat miltei janoiset silmät ja Sherryn lemu, joka läikähti hänen kasvojaan vasten. Istukaa ja juokaa, ja sillä hyvä. Hän tarttui rajusti madeirapulloon, kaataen lasit täyteen. Oo, huudahti tyttö silmät suurena. Juomaan, koska te tulittekin. Juomaan. Tyttö veti alkansa alas, ja hänen kasvoillaan väreili hermostunut iva. Jes sentään millainen mies. Kumpa te olisitte kaikki sellaisia? Joisitte vaan ja maksaisitte, ettekä olisi niin kuin... Te olette ensimmäinen sellainen. Maljanne. Ja hän joi, ja Iva yhä väreili hänen suupielissään. Mutta sitten hän vaipui pöytään vasten kyynärpäänsä varaan ja katseli sohvalla istuvaa miestä pitkään alas vaipuneiden silmäripsiensä alta. Katseli ja katseli, ja mies sohvalla imi paperossiaan niin kiivaasti, että se hehkui pitkänä tulipuikkona. Tyttö oli istuutunut sohvan toiseen nurkkaan ja puheli puolihumalaisen hellällä äänellä. Miksi te sellainen olette, sellainen mies? En minä maksun edestä. En vaikka tarjoisitte. Ettekö te ymmärrä, että minä rakastan teitä? Vai eikö tyttö muka voikkaan rakastaa? Voipi jumaliste, ja paremmin voipikin kuin nuo muut. Antakaa minun rakastaa ihmistä. Kyllä minä olen elukoita tarpeekseni nähnyt. Jääkäytä tänne yöksi. Olavin läpi kulki inhon puistatus. Juokaa, huusi hän, juokaa älkääkä puhuko tuhmia. Mutta inho muuttui ahdistavaksi alakuloisuudeksi, miltei sääliksi. En minä voi täällä viipyä, minun täytyy lähteä ja pian täytyykin. Juodaan pois. Juodaan sitten, huusi tyttö, nousi ylös ja tyhjensi lasinsa. Ja juoda täällä pitääkin. Hän heittäytyi tuolille istumaan. Juoda aamulla ja illalla, juoda yöllä ja päivällä. Ja ilman noita tuolla ei täällä kukaan voisi ollakaan. Tämä maailma on narrien pesä. Hyi sentään millainen minä olen. Hän pyrskähti itkuun ja vaipui pöytään vasten käsiensä varaan, nyyhkyttäen niin, että koko yläruumis tärisi. Olavista tuntui olo yhä tukalammalta. Hänen päässään läikähteli ja hänellä nousi itselleenkin itkukurkkuun nyhkyttävää tyttöä katsellessaan. Sanonkos minä teille, millainen paikka tämä on, puhui tyttö nyyhkytystensä välistä rajusti. Tämä on helvetti. Ja helvetistä täytyy lakkaamatta kieltään kastaa. Eikös niin sanota jossain kiiressäkin? Oi, oi, oi. Hän hyrskähti yhä raivokkaampaan ritkuun. Olavi tunsi mahdottomaksi enää kauemmin kestää. Hänen olisi tehnyt mieli puhua ja lohduttaa tyttöä, mutta hänen kielensä oli kuin kitalakeen tarttunut. Mutta tyttö hypähti äkkiä pystyyn ja iski nyrkkinsä pöytään niin, että lasit ja pullot tarjottimella helisivät. Mitä? ja minä tässä itken ja löllään, niin kuin se siitä paranisi. Hän tarttui portteripulloon, kaatoi lasiinsa ja joi yhdellä siemauksella ja heitti tyhjän lasin helähtäen kakluunin nurkkaan. Voi hitto, kuinka minun taas tuli ikävä. Puhelijan seisoin keskellä huonetta. Ja silloin en minä voi olla yksin. Odottakaas minä kutsun toverini, niin on hauskempi. Hän on vielä nuorempi kuin minä, vasta opissa. Mutta kaunis tyttö, kaunis kuin enkeli. Älkää vaan rakassuko, taikka minä tulen mustasukkaiseksi. Ei, ei, aikoi Olavi kieltää, mutta tyttö jo sipsutti eteisessä. Olavi nousi ylös. Hänen päässään läikähteli ja jalat tuskin kantoivat. Täältähän se kullanmuru tulee. Kynnykselle ilmautui hento, kirkas silmäinen tyttö. Ilmautui ja pysähtyi siihen hymyillen. Niin kuin Olavi olisi nähnyt Aaveen, niin kuin veri olisi seisattunut suonissa ja jäävuori syöksähtänyt päälle. Kaselli, pääsi häneltä kauhistuksen huudahdus. Olavi, kuului ovelta miltei yhtä aikaa. Herrasväki taitaakin olla vanhoja ja tuttuja. No, paiskatkaa toki kättä. Ei, pussatkaa. Olavi tunsi maailman mustenevan silmissään. Nuori tyttö kavahti kalpeaksi kuin lumi. Hän värisi kauttaaltaan, kääntyi sitten äkkiä ympäri ja juoksi eteiseen. Kuului, kuinka käsi tempasi kiireisesti avaimen jonkun oven suulta ja ovi vetäytyi läiskähtään kiinni. Sitten ei kuulunut enää mitään. Olavi seisoi yhä paikallaan, kuin lattia naulattuna. Hän näki vain epäselvää valon tuikotusta hämärän keskeltä. Vihdoin hän riistäytyi irti, hapuili hattuaan ja syöksyi sen löydettyään kuin pahojen henkien ajamana ovesta ulos. Nuori mies istui tuolillaan ja katseli ikkunasta ulos, Yö oli ollut kylmä. Hänen edessään lepäsi ryhmä kattoja, joiden mustaa peltipintaa peitti hieno, valkea kuura. Niiden takana seisoi kappale kylmän harmaata taivasta. Hän oli istunut sillä lailla koko yön, istunut ja ajatellut. Niin kuin tie olisi noussut pystyyn, tai hän olisi äkkiä vanhettunut, eikä jaksaisi enää käydä, tai sairastanut vaikean taudin, eikä jaksaisi nousta. Silmiä kirvelti, pää oli raskas, ajatus samea, ja sydän alassa tuntui samantapaiselta kuin talvipakkasella jaloissa, kun ne alkavat kylmettyä ja jäykistyä. Hän nousi ylös, pesi kasvonsa ja valeli niitä kauan kylmällä vedellä. Suki siisti itsensä ja läksi ulos. Ja hän astui suorinta tietä erästä katua kohti. Saapui pihalle ja kolkutti luukulla varustettuun oveen. Pihalla liikkui ihmisiä aamutouhuissaan, aikuisia ja lapsia mutta häntä ei ensinkään hävettänyt, niin kuin hän olisi seisonut kirkonovilla kolkuttamassa. Luukku avautui ja vanhahkon ääni kysyi kummastellen. Mitä se tämmöiseen aikaan? Tytöt vielä nukkuvat. Milloin ne nousevat? Parin tunnin päästä. Jaha. Hän katsoi kelloa ja läksi pihalta. Kulki katua sinne ja toista tänne. Lopulta tullista ulos maantielle. Kun hän vihdoin palasi, olivat hänen kasvonsa aivan kalpeat ja jalkansa niin väsyneet, että tuskin kantoivat. Kolkutti, luukku avautui, kasvot kurkistivat, ovi avautui. No, kysyi avaaja, se eilinen tyttö, aamupukeissaan, samein silmen ja veltoin kasvoin. Olavi tunsi Sherryn hajua, porterin ja oluen hajua ja kaiken maailman hajua. Hän tuskin saattoi hengittää. Onko se toverinne jo ylhäällä? Olisi asiata, hän sai vaivoin sammalletuksi. Kyllä, jumaliste, Kyllä se ylällä on, katsokaa itse. Ja hän ryntäsi sisään ja tuli tuulen takaisin, ojentain Olaville ruttuisen postipaperiarkin. Olavi luki hätäisesti vedettyä löyjykynän jälkeä. Kun sinä tätä luet, olen minä jo monen penikulman päässä. Pois minä menen. Enkä enää koskaan tule. En minä täällä voi olla. Elli. Mitäs pentelette tämä oikein merinteeraa, kysyi tyttö, miltei huutaen. Mutta Olavi ei vastannut mitään. Paperiarkki vapisi hänen kädessään, ja hän luki yhä uudelleen ja uudelleen. Niin kuin raskas paino olisi vierähtänyt hänen hartioiltaan. Saanko minä tämän? kysyi hän kuumat veret kasvoillaan. Syökää se, jos haluttaa. Hyvästi sitten ja voikaa hyvin, puheli Olavi, tarttui tytön käsiin ja pusersi niitä niin kuin se, joka ei tiedä mitä tekee. Piiru heitä ymmärtäköön, puolihulluja ihmisiä, Mutisi tyttö olevin rientäessä, miltei juosten portaita alas. Luku 19 päättyy tähän. Laulu tuli kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Osa 3. Luku 20. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Tien varrella. Matkamies asteli maantietä pitkin. Vaalea pohjaista, vihreän reunaista maantietä pitkin. Hän kulki niin kuin kone, joka kerran on liikkeelle pantu, kysymättä, ajattelematta, sivulleen katsomatta, yhä vain eteenpäin. Matkamies saapui mäen laelle, josta tie laskeutui laaksoon, ja siinä hän äkkiä pysähtyi, ikään kuin kone, josta käyttövoima loppuu tai jonka eteen voittamaton este ilmautuu. Hänen edessään lepäsi pieni laaksomaisema, ympärillä vihreät metsät kuin rauhanaita onnen tarhan ympärillä. Itse tarhassa pieniä kunnaita, rinnepeltoja ja taloja, niittytäpliä ja kuhilasrivejä, heinäketoja ja viillossarkoja, pieni joki ja silta, kohiseva koskia sen molemmilla rannoilla mylly. Äkillinen liikutus valtasi matkustajan nähdessään tuo kaiken yhtäkkiä edessään. Yksi ainoa silmäys toi mieleen tulvan muistoja ja tapahtumia, jotka olivat jo aikoja sitten unohtuneet. Kaikki näytti olevan ennallaan, ja hän katseli jokea ja kohosi siitä kosken vartta ylöspäin. Myllyt katselivat toisiaan, kumpikin rannaltaan, niin kuin ne olivat maailman ajan katselleet. Mutta ne eivät olleet entiset hirsiseinäiset myllyt, vaan uudet, upeat kiviseinäiset. Ja se löi kuin välähdyksenä hänen mieleensä. Onko mikään muukaan enää entisellään vaikka puitteet näyttävät samoilta. Mitä kaikkea onkaan voinut näiden vuosien kuluessa tuossa pienessä kylässä tapahtua? Matkamies kävi levottomaksi, niin kuin hänen olisi vaikea astua näin äkkiä, ja tietämättömänä noiden kaikkien mahdollisuuksien keskelle. Ja hän lähti hitaasti, raskain askelin laaksoon laskeutumaan, ja kuta likemmäksi kylää hän läheni, sitä levottomammaksi hän itsensä tunsi. Tie kaartui. Kaarroksen takaa kilahti heleä kello, ja näkyi joukko syödä nykyttäviä lampaita. Niiden kohdalla aidalla keikkui avorintainen, liinahousuinen lammaspoika. Matkamiehen mieli ilostui, että edes lampaat ja lammaspoika olivat entisellään. No päivää, tervehti hän poikaa, kuin vanhaa tuttavaa. Kenenkäs poikia se mies on? Olenhan vaan semmoisen Tiinan poika, kuului aidolta reipas, ujostelematon vastaus. Vai niin, vai niin, Matkamies astahti ojan yli tienoheen, istui ja pani tupakan. No, mitäs tänne teidän kylään oikein kuuluu? Minäkin näetkös, olen liikkunut täällä joskus ennen ja tunnen vähän näitä paikkoja, mutta en ole nyt pitkiin aikoihin kuullut mitään. Puhelimies. Jaa, mitäkö kuuluu, sanoi lammaspoika ilostuneena niin suuresta luottamuksesta ja laskeutui aidalta alas. Jokos olette kuullut, että Mattilan tyttö sai varsanäyttelyssä ensimmäisen palkinnon? En, Veikkonen, vastasi vieras hymyillen. Vai ihan ensimmäisen? Entäs muuta? Niin, mitäs sitä taas onkaan? Pienissä viisaissa silmissä näkyi virteä välke. Niin, tien sun Maija on nyt mennyt naimisiin. Ja se sai oikein kaupungin suutarin, ja niille laitetaan nyt tupaa. Tuonne noin kokkoaholle, näettekös? Kyllähän minä näen. Kaunis siitä näyttää tulevankin. Ja tulee oikein hella ja paisto uuni. Niin, ja Niemellä oli kanssa häät, sille Annikille. Se meni nyt vasta naimisiin, vaikka kyllä siellä on paljon riijareita käynyt, joka vuosi vaan, ja isollisia. Vai niin? Matkamiehestä tuntui niin kuin joku olisi napauttanut häntä vasaralla rintaan, ja hänelle tuli kiire, ja hätä tietää jotain muutakin. Entäs Koskelassa? kysyi hän maltittomasti. Jaa, Koskelassako? Se kuoli vanha isäntä jo keväällä, ja kuoli niin kuin olisi isolla moukarilla iskenyt matkamiestä rintaan, niin että kaikki meni sillä yhdellä iskulla turruksiin. Niin, ja vietin hautaan kahdella hevosella, ja oli valkoiset lakanat hevosten selässä, ja arkku oli ihkasen täynnä hopea tähtiä, niin kuin taivas vaan. Matkamiehestä näytti niin kuin ilma olisi äkkiä pimennyt, ja sen pimeän keskellä tanssinut pieniä hopea tähtiä. Oliko se tuttu? kysyi poika, katsellen ihmeissä matkamiehen kasvoja oli, kuului tukehtunut vastaus. Ja emännän asiat on kanssa huonosti, innostui poika jatkamaan. Se makaa nyt aivan viimeisillään. Matkamies tunsi ahdistavaa kuristusta rinnassaan. Niin, ettei siinä nyt ole oikein isäntää eikä emäntää. Matkamies halusi nousta, mutta pelkäsi jalkainsa pettävän. Sanovat, että se poika on jossain poissa, jota on isännäksi meinattu. Eikä ole tullut kotiin. Matkamies nousi, ja lähti eteenpäin. Hyvästi nyt vaan, poika. Hyvästi, kului kummasteleva ääni tienohesta. Ja lammaspoika jäi katselemaan hitaasti kulkevan vieraan jälkeen, jonka raskaat askeleet rauskahtivat kuin hiekkaiset huokaukset maantien tiiviiksi sullotusta rinnasta. Luku 20 päättyy tähän. Laulu tuli punaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 21. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Perintökaappi. Astu, kehotti avain. Mutta väsinyt mies yhä seisoi sen tunteen kivettämänä, joka oli hänet juuri oven takana vallannut. Astu, olet jo kyllin viipynyt. Ja väsynyt mies tarttui kamarin avaimeen, mutta tunsi itsensä kuin pieneksi lapseksi, joka kyllä yltää avaimeen, vaan ei vielä jaksa kiertää lukkoa auki. Kala, kala! He lähti avain hermostuneesti reijessään hänen vapisevan kätensä alla. Silloin hänen täytyy kiertää, kiertää ja astua sisään. Niin kuin hän olisi astunut kirkkoon, juhlallinen hiljaisuus istui tuoleella ja harras odottavaisuus lepäsi ikkunan laudoilla, aivan niin kuin silloin, kun hän pikkupoikana astui ensi kertaa temppeliin. Ja hänen silmänsä kääntyivät nyt, niin kuin silloinkin, ensiksi perälle. Ja häntä kohtasi tavallaan samanlainen näkykin. Samanlainen ja kuitenkin niin erilainen. Se silloinen oli nuori mies, joka ojensi kätensä lapsia kohti. Täällä lepäsi vanha, taudin kuihduttama vaimo, mutta kummankin kasvoilla asui suuri lempeys. Vanhan vaimon silmät välkehtivät niin kuin hän olisi nähnyt ihmennäyn, ja siristyivät niin kuin hän olisi epäillyt väärin nähneensä, ja kirkastuivat niin kuin hän olisi uskonut ihmeen tapahtuneen. Tutiseva pää kohoutui, ja heikko ruumis nousi kuin jousen ponnistamana istualleen. Suu avautui, ja kuihtuneet huulet liikkuivat, mutta ääntä ei kuulunut. Ainoastaan laiha, vapiseva käsi ojentui sitä kohti, joka ovipielessä seisoi. Ja se joka seisoi, lähti liikkeelle ja saapui vuoteen ääreen. Ja vanha vaimo ja väsynyt mies tarttuivat toistensa käsiin ja puristivat niitä ja katsoivat toisiaan silmiin ja tärisivät liikutuksesta, voimatta sanaakaan sanoa. Vanhan vaimon silmiin hersyivät hiljaiset vedet, kurttuisille kasvoille levisi ikään kuin ilta-aurinko syyslehdon rintaan, ja ohuilla, kuihtuneilla huulilla kiistelivät hymy ja itku tietämättä kumpi oli voitolla. Sinä tulit, sanoi vihdoin vanha väräjävällä äänellä. Minä tiesin, että sinä kerran tulisit, ja olen iloinen, että sinä juuri nyt tulit. Ja vanha vaimo vaipui väsyneesti takaisin pään aluselleen, ja mies vaipui vuoteen vieressä olevalle tuolille. Molemmat pitivät yhä toistensa käsistä. Vanha vaimo lepäsi kyljellään poikaan päin kääntyneenä ja katseli häntä lempein silmin. Mutta sitten hänen silmiinsä kohosi kuin avoin, vuosikausia odottanut kysymys. No, poikani, sanoi hän miltei kuiskaten. Mutta poika ei voinut vastata mitään. Katsotko minua silmiin, Olavi, pyysi vanha. Ja se, joka vuoteen vieressä istui, nosti suuret, tummat silmänsä, joissa kuvastui väsymys ja jähmettynyt tuska. Nosti, mutta laski ne taasen pian. Hymy katosi vanhan kasvoilta, ja hän katseli pitkään ja tutkivasti terävää leukaa, laihoja poskia, raukeita silmänalusia, veretöntä otsaa, hiusten lahdekkeita, tukkaa, kaikkea. Ehkä se kaikki on ollut tarpeen, sanoi hän tuokion päästä. Ei niin kuin pojalle, vaan niin kuin jonkun kolmannen kanssa neuvotellen. Ja koska hän kaiken tavaransa tuhlanut oli, niin hän sanoi, minä nousen ja... Ääni katkesi ja Olavi näki vilahdukselta, kuinka ryppyinen leuka tutisi liikutuksesta. Silloin hänen omassa sisässään tuntui luhistuvan se kylmä ja jähmettynyt, joka oli häntä siihen saakka pystyssä pitänyt. Hän lysähti polvilleen vuoteen viereen ja opotti nyyhkyttävät kasvonsa sairaan peitteeseen. Niin kuin olisi oltu kirkossa ja nyt päästy siihen kohtaan, jossa kukin vaipuu omiin hiljaisiin rukouksiinsa. Vanha vaimo lepäsi vuoteellaan, ja hänen kasvoillaan asui sama surunvoittoinen lempeys, joka oli niillä jo vuosikausia asunut, ja kaikista taudin karkotusyrityksistä huolimatta yhä vieläkin sen asuntonsa pitänyt. Mutta tänään oli lempöyden poimujen lomissa alkanut hiipiä levottomuuden etuvartioita, ja otsalla oli näyttäytynyt tuskan kimaltelevia partiojoukkoja. Oletko tänään sairaampi, äiti, kysyi vuoteen vieressä istuva Olavi, pyhkien hikeä sairaan otsalta. En, en ensinkään. Minä vaan kutsuin teidät tänne sanoakseni jotakin. Mutta nyt en tiedäkään, vaikka olisi parempi olla sanomatta. Olavi otti kuihtuneen käden hellästi omaansa. Miksi äiti sitä epäilee? Tiedämmehän me, että mitä äiti sanoo, se on aina hyvää. Niin, tarkoitus. Kyllä, kyllä. Mutta sattuu joskus tapauksia, jolloinka ihminen ei tiedä, kuinka pitäisi tehdä, vaan epäilee ja hapuilee. Ja sellainen on nyt tämä minunkin kohtani. Minä olen elättänyt vuosikausia sitä ajatusta itsessäni, että minä sen teille sanon ennen kuin ummistan silmäni. Ja se on ollut minulle suuri lohdutus minun elämäni koettelemuksissa. Mutta nyt, kun minun vihdoinkin pitäisi sanoa, Sairaan rinta kohoili kiivaasti, ja joukko hikipisaroita pusertui taas sen otsalle. Oi, älä ajattele nyt niin kovin sitä asiaa, pyysi Olavi, kuivaten jälleen hänen otsaansa. Kyllä se vielä selviää. Kyllä, ja oikeastaan minä olenkin jo itse asiasta selville. Sillä jos minä sen jättäisin, niin minä pettäisin oman itseni ja teidät ja koko entisen uskoni ja toivoni. Se alkuun pääsy vaan on niin vaikeata tulisitkohan sinäkin, Heikki, tänne lähemmäksi, niin minun olisi helpompi puhua. Vanhempi veli, joka oli tullut suoraan pellolta savi sinne kyntösaappaineen ja istuutunut ovipuoleen, siirsi tuolinsa hitaasti vuoteen ääreen. Sairas makasi jonkun aikaa ajatuksiinsa vaipuneena ja ikään kuin yhä vielä neuvoa kysellen. Sitten hän katsoi poikiinsa pitkään ja hartaasti minä en ole tahtonut kajota sanallakaan teidän välillänne kohta tapahtuvaan perinnönjakoon, jakoon, sanoi sairas vihdoinkin. Sillä tiedän, että te niistä asioista kyllä keskenänne sovitte. Mutta tässä talossa on yksi kappale, jonka tahtoisin erottaa muiden perujen joukosta ja jo eläessäni antaa sen teille omin käsin. Sairas huahti syvään ja vaikeni, niin kuin hänen olisi pitänyt välillä levähtää. Pojat katsoivat henkeä pidettävä odotus kasvoillaan. Se ei ole mikään kallisarvoinen kapine, mutta siihen liittyy eräs tapaus ja eräs ajatus, joiden vuoksi se on minun silmissäni muuttunut niin tärkeäksi ja merkilliseksi. Se on tuo kaappi tuossa. Pojat katsahtivat tuttuun kaksiosaiseen kaappiin. Kaappiin ja sitten äitiin. Te näytätte hämmästyneiltä, kunhan minä nyt vaan osaisin sanoa sanottavani sillä tavalla kuin minä tahtoisin. Hän katsahti vaieten ylöspäin, ikään kuin voimaa pyytäen. Kääntyi sitten, omituinen kimallus silmissään, poikinsa, ja puheli miltei kuiskaten, niin kuin kummitusjuttua kertoen. Siitä on jo pitkä aika. Tässä samassa kamarissa ja tällä samalla paikalla makasi silloin eräs vaimo, joka oli neljää päivää aikaisemmin synnyttänyt terveen poikalapsen. Vaimo oli aina ollut hellä ja nöyrä ja uskollinen miehelleen ja koettanut kaikessa täyttää hänen tahtonsa. Ja hän oli ollut onnellinenkin, hyvin onnellinen. Mutta jo ennen lapsensa syntymistä oli salainen epäluulo alkanut kaivaa hänen mieltensä. Ja kun hän nyt lepäsi viidettä yötä vastasyntyneen vieressä, pienen lampun palaessa tuossa alakaapin kulmalla, niin hänen sydämen tuskansa kohosi niin suureksi, että hän nousi ylös ja meni tupaan, tullakseen vakuutetuksi, että hänen epäluulonsa oli väärä. Sairas käänsi päänsä seinään päin, salatakseen niitä kahta kyyneltä, jotka olivat hiipineet varkain hänen silmänurkkiinsa. Mutta kun hän ei löytänytkään tuvasta sitä, jota etsi, niin hän, vaikka olikin lapsivuoteessa oleva. Meni tuskansa vetämänä puolipukeissa ja avojaloin routaisen pihan poikki saunakamariin. Siihen aikaan poltettiin vielä viinaa, ja siellä saunakamarissakin poltettiin paraillaan. Vaimo avasi hiljaa oven ja näki takassa palavan tulen loimutuksessa, kuinka peitteen alla vuoteessa makasi viinan nainen. Hän oli vielä nuori ihminen, ja se, jonka tähden vaimo oli sydänyönä lapsivuoteesta noussut. Ja sinä hetkenä hänen sydämensä kuoli. Hän olisi tahtonut parkaista, mutta kurkusta pusertui ainoastaan kähisevää henkeä. Ja hän läksi takaisin, peläten joka askeleella polviensa pettävän. Sairaan rinnan käynti seisahtui ja hänen ruumiinsa värähti, niin kuin ilma olisi loppunut keuhkoista kuuntelijat istuivat kivettyneinä. Mitenkä hän kamariinsa tuli, jatkoi sairas. Sitä ei myöhemmin itsekään tietänyt. Hän vaan istui vuoteen laidalla lapsensa vieressä ja paineli rintaansa, jonka pelkäsi halkeavan. Silloin kuului eteisessä kiivaita askeleita. Kului hetki ja ne jo riensivät välikamarin läpi. Ovi avautui ja sen aukeamasta tunkeusi sisään sanaton pedon murina joka sai vaimon sydämen seisahtumaan. Kynnyksen yli astui mies, jonka silmissä näytti läikkyvän punaista verta, kun hän lävisti katseellaan vuoteessa istuvan tyrmistyneen vaimon. Kuului kauhea kirous ja sitä seurasi kamala karjahdus. Molemmin käsin nostettu kirves kohosi miehen pään yli. Sen takana kuuli vaimo sisarensa kiljahduksen ja näki kaksi kättä haparoivan kirveen vartta kohti. Kirves irtautui kädestä, Terävä lähti lampun himmeessä valossa. Vaimo heittäytyi selälleen. Mitä sitten tapahtui? Sitä hän ei enää tiennyt. Niin kuin kirves olisi juuri nyt välähtänyt ja iskenyt kaikkiin kolmeen. Äiti ummisti silmänsä. Olavi värisi kauttaaltaan. Toinen poika lyhistyi tuoliinsa tylsä kauhu kasvoillaan. Kun vaimo sitten tointui, jatkoi sairas vapisevalla äänellä. Istui mies tuolilla, käsien varassa, kasvot sinisinä ja silmät verestävin. Istui ja tärisi, niin kuin ankara vilutaudin puuska olisi kulkenut lakkaamatta hänen lävitsinsä. Kirves oli lentänyt muutamia tuumia vaimon ja lapsen yläpuolelta ja iskeytynyt taempana olevaan kaappiin. Se oli tuolla samalla paikalla, kuin se nytkin on. Sairas huokasi syvään, niin kuin huokaistaan jännittävässä kertomuksessa, kun uhkaava vaara saa äkkiä onnellisen käänteen. Olavi tarttui kiihkeästi vanhan käteen. Tarttui, puristi ja katsoi häntä rukoilen silmiin. Kyllä, kyllä, nyökäytti sairas hänelle lempeästi. Mies pyysi anteeksi ja sai, ja he tekivät sovinnon. Ja mies haki vielä samana yönä kellarista kittiä ja täytti sillä kirveen iskemät haavat ja siveli myöhemmin maalia päälle mutta tahtoisitteko katsoa sitä korjattua kohtaa? Olavi nousi ja asteli kuin konekaapin luo, mutta vanhempi veli ainoastaan kääntyi tuolillaan, katsellen siitä sanaton kauhu yhä kasvoillaan. Niin kuin näette, sattui terä juuri kaappien liitekohtaan, iskien molempiin syvän haavan. Ja kitti ja haavat kajastavat tarkemmin katsellessa vieläkin maalin alta. Ja mitä vaimoon tulee, lause katkesi Sairaan kasvot olivat aivan verettömät, ja niitä tempoi tuska ja syvä liikutus. Niin, vaimo antoi anteeksi, eikä heidän välillään vaihdettu koskaan epäystävällistä sanaa, niin että syrjäiset pitivät heitä hyvin onnellisina. Mutta ne haavat, ne haavat, ei sellaisia voi kitillä eikä maalilla peittää. Sellainen on vaimon sydän. Kertoja vaikeni, vain itku ja liikutus puhuivat hänen kasvoillaan. Olavi palasi paikalleen, tarttui vanhaan käteen ja suuteli sitä kerta kerran perään kuin anteeksi pyytäen, kuumien kyynelten tipahdellessa. Nyt vasta hänelle ikään kuin yhdellä näkemällä selvisi äitinsä koko olemus, sen lempeyden ainainen surunvoittoisuus. Eikä hän voinut karkottaa omituista, selittämätöntä tunnetta, niin kuin hän itse olisi jotenkuten syyllinen, vaikkei hän ollut tähän päivään saakka edes tietänyt mitään äitinsä salaisuudesta. Ja mitä mieheen tulee, niin levätköön hän rauhassa. En ole tahtonut hänen muistuansa häväistä, mutta ajatellessani, että tekin olette nyt kasvaneet miehiksi ja että teilläkin tulee olemaan vaimot. Niin, kyllä hän oli jalomies kaikessa muussa, niin kuin kaikki hänen käsialansa todistavat. Ja minä tiedän, että hän sai siitä itsekin paljon kärsiä ja hänellä on tuomarinsa, ja meillä on tuomarimme, ja meillä on kullakin kyllin vastattavaa omassa kohdassamme. Sairaan valtasi ankara liikutus, niin ettei hän voinut puhua pitkään aikaan. Ola ajatuksissaan, silmät kyyneleitä tulvillaan. Vanhempi poika oli edelleenkin tuolinsa lyhistynyt. Ja nyt minä tahtoisin antaa teille perintöni, puhui sairas tyynemmällä äänellä. Siihen liittyy paljon ajatuksia, toivomuksia ja rukouksia, oikeastaan koko minun elämäni raskain ja rakkain. Enkä minä ole ainoa, joka olen sellaisia haavoja kantanut. Niitä on monia, vaikka maailma ei niistä tiedä, sillä vaimo voi kärsiä suuria kärsimyksiä niitä kenellekään ilmoittamatta. Ja olen kuullut myöhemmin, että näiden seinien sisällä on jo ennen minuakin samanlaisia huokauksia huokailtu. Jospa minä voisin olla viimeinen tässä suvussa. Siksi olen tahtonut antaa teille tällaisen perinnön, toiselle ylä- ja toiselle alaosan. Nuo, joissa on muistuttajat. Katsokaa niitä usein ja kertokaa niihin liittyvä muisto joskus lapsillenne. Ja kulkekoot ne sukuperintönä polvesta polveen, muistoineen, toivomuksineen ja rukouksineen. Nimet vain unohdettakoon. Kaikki kolme katsahtivat syvän liikutuksen valtaamina korkeaan, kattoon saakka ulottuvaan kaappiin joka näytti ikään kuin kasvaneen ja seisovan kuin suuri sukuristi miespolvien yhteisellä hautakummulla. Sairas kallistausi, levoton jännitys kasvoillaan poikiensa puoleen. Tahdotteko ottaa tämän perinnön? Kysyi hän kiinteällä, odottavalla äänellä. Kaikkinensa, mitä siihen liittyy? Olavi painoi kosteat kasvonsa kiihkeästi sairaan laihoihin käsiin. Se oli hänen vastauksensa. Vanhempi veli istui hievahtamatta niin kuin hän oli koko ajan istunut. Silmät räpähtelivät ja kasvot nyt kähtelivät itkun väänteissä. Äiti luki vastauksen hänen sumeasta silmästään, joka katsahti kunnioittain äitiin. Olen iloinen, että kaikki on nyt ohitse, sanoi vanha keventyneellä äänellä. Vain yksi lisäys tuohon perintöönne. Minun siunaukseni. Hänen kasvoilleen levisi sama suuri lempöys, joka oli niillä vuosikausia asunut ja se valloitti ne kokonaan. Hän katseli helleloisti silmissään kauan poikiaan. Olavi, sanoi hän tuokion kuluttua, ikään kuin havauttaakseen nuoremman poikansa mietteistään. Se tapahtui siihen aikaan, kun sinä synnyit. Vanhempi veli katsahti kummastuneena äitiinsä, sillä hän ei ymmärtänyt, nyt miksi äiti selitti semmoista, jonka he olivat jo aikoja sitten sanomatta käsittäneet. Mutta Olavi kohotti äkkiä päänsä niin kuin hän olisi kuullut suuren, hämmästyttävän uutisen. Sillä väre äidin äänessä sanoi, mitä hän tarkoitti, ja ilme hänen silmissään valaisi sinä hetkenä kaikki, niin kuin aurinko valaisee äkkiä pimeän loukon. Ja Olavi katsahti äitinsä kysyvin, avartuneen silmin, ikään kuin ajatukselleen vastausta odottaen. Äiti nyökäytti, tuskin huomattavasti päätään. Sitä minä olen monesti ajatellut näinä viimeisinä surun vuosina. Olavista tuntui, niin kuin myrskytuuli olisi äkkiä kaatanut tiheään korven, niin että hän nyt näki yhdellä silmäyksellä sen paljastuneen sydämen. Rotkot, sammaloituneet suolammet ja salaiset hetteen silmät. Niin, niin, kuka sen kaiken ymmärtää, lisäsi sairas melkein Olavin korvaan. Mutta menkää nyt askareihinne. Minä olen väsynyt ja haluan olla yksinäni. Pojat nousivat ja läksivät. Oven luota he vielä kerran katsahtivat äitinsä, mutta tämä ei enää heitä huomannut, vaan makasi selällään, kädet rinnoille ristiin liitettyinä, ja katseli rauhakasvoillaan vanhaa kaappia, joka seisoi seinän vieressä, niin kuin suuri sukuristi, miespolvien yhteisellä hautakummulla. Luku 21 päättyy tähän. Laulu tuli punaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 22. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Oma tupa. Hautajaiset olivat ohitse. Veljekset istuivat vakavina ja harvasanaisina välikamarissa, kumpikin tuolillaan ikkunan luona. Ja sinä otat nyt talon ja isännyyden ja hankit tietysti emännänkin, ja alat hoitaa taloa niin kuin sitä on miespolvesta miespolveen suvussamme hoidettu, sanoi Olavi. Mitä sinä, <coughs> mitä sinä sillä meinaat? Kysäsi vanhempi veli rykäisten kuivan lyhyen rykäyksen. Sitä mitä sanoinkin, että sinusta tulee nyt Koskelan isäntä, virkkoi Olavi miltei hilpeästi. Vaikka tiedät, että sinua on aina siksi ajateltu, ja ettei minusta ole isännän saappaisiin. Kyllä minä tiedän paikkani miesten edellä työmaalla, mutta komento. Siihen sinä pian totut, sanoi Olavi vakuuttavasti. Sitä paitsi luulen talon pysyvän paremmin talona, kun isäntä kulkee ase kädessä miesten edellä, kuin jos hän kulkee suu täynnä suuria sanoja niiden jäljessä. Hmm, sanoi vanhempi veli. Hän rykäisi taas kuivan lyhyen rykäyksen ja jäi eteensä tuijottaen miettimään ja sormillaan tuolin sivun rummuttamaan. Mitäs sinä sitten oikein itsestäsi meinaat? Kysäsi hän hetkisen päästä. Jäädä itsekseni ja ruveta rakentamaan omaa mökkiä. Ja ehkä raivaamaan omia peltojakin. Mökkiä, ihmetteli vanhempi veli. Niin, katsopas, velini, sanoi Olavi raskaasti. Kullakin on omat polkunsa. Ja minun elämäni on nyt joutunut siihen kohtaan, etten minä voi elää minkään ennen rakennetun päällä. Minun täytyy aloittaa kaikki alusta ja rakentaa itse. Ja jos minä kykenen aloittamaan ja rakentamaan, niin minä kykenen elämäänkin. Vanhempi veli katseli häntä jäykin, hämmästynein silmin, niin kuin olisi kuullut vierasta kieltä. Katseli ja alkoi taas sen rummuttaa. Hmm, en minä sinun asioitasi tiedä, enkä tahdo tietääkään, sanoi hän kotvan kuluttua kunnioittavalla äänellä, niin kuin ylempäänsä puhutellen. Tiedän vaan, että niin on tehtävä, kuin sinä sanot. Mutta uskotko sinä, että Koskela pysyy minun käsissäni Koskelana? Uskon, vastasi Olavi sekä lämpimästi että vakuuttavasti. Olkoon sitten niin kuin sinä tahdot, mutta jos jotain alkaa mennä vinoon, niin silloin täytyy sinun tarttua ohjaksiin. Sen kyllä teen, mutta sen täytymisen sinä jo tänä syksynä kynnät peltoon viljaa kasvamaan, Olkoon nyt vaan kaikki onneksi uudelle isännälle. No, no, ja vanhempi peli taas sen rykäsi. Minkäs hinnan talosta sovimme? Ei mitään hintaa. Sinä ota talon semmoisenaan, niin olet heti hyvillä jaloilla. Minä pyydän itselleni ainoastaan ison suon ja kauramaan sen rannalta, ja sen pienen metsäpalstan, mikä kuuluu samaan aitaukseen, ja mahdollisesti rakennuspuut talon metsästä. Vai niin sinä olet ajatellut, virkahti vanhempi veli pirteä välke silmissä. Siitä tulee mainio palaa, eikä siinä ole savikaan kaukana. Mutta kyllä se on monen hien takana. Minä olen sitä katsellut. Hmm, hirret. Tietysti. Ja hevosapu myös. Mutta kyllä talosta hinta määrätään. Ja kaikki muukin pannaan tasan. Ei nyt mitään määrätä eikä tasata. Kaikki muu jääpi sinulle. Ymmärrät, että kun kumpikin meistä tahtoo antaa enemmän kuin toinen huolii, niin siitä kyllä aina sovitaan. Ja minä myöhemmin tarvitsisin jotakin, niin minä kyllä tulen luoksesi. Ja jos sinä tarvitset jotain, niin tietysti hän ensiksi käännyt veljesi puoleen. No, jos sitten sillä lailla sovitaan, kyllähän minä koetan kaikki tallella pitää. Ja vanhempi veli alkoi taas sen rummuttaa, tällä kertaa varmasti ja nopeassa tahdissa. Mutta sitten hän ponnahti äkkiä hätäisesti ylös. Minä luulen, että kotopellon karjet tulee jo auratuksi, jos ne vielä riisuvat hevoset ennen aikojaan. Ja hän kiireisin askelin tupaan ja sitä tietä pihalle. Olavi nousi hänkin ja meni jäljessä tupaan. Pysähtyi ikkunan luo ja katseli, kuinka veljensä harppasi pää itsepintaisessa etukumarassa ja kädet voimakkaasti sivuilla heiluen pitkin vakavin askelin portista ulos. Kullakin on oma leiviskänsä, hymyili hän, tuntien liikutuksen sekaista hellyyttä, miltei kiitollisuutta veliään kohtaan. Ja sinun leiviskäsi taitaa lopultakin olla Koskelalle suuremman arvoinen, kuin kukaan on tähän päivään asti aavistanut. Olavi poikkesi maantieltä pienelle metsätielle. Olavi kirves olalla. Oli syysaamujen juhla-aamu. Yö oli ollut kylmä, ja aamu oli niin raitis ja kevyt, että se ikään kuin kohotti ihmisen ilmaan, jalat vain vanhasta tottumuksesta vielä silloin tällöin hipaisivat maan pintaa. Jo maantietä kulkiessaan oli Olavin vallannut outo tunnelma. Molemmin puolin tietä juoksevan aidan seipäitten väliin olivat hämähäkit kutoneet riippusiltojaan, rihmapaulojaan, verkkoaitojaan, ynnä muita taidekudoksiaan. Siellä täällä keinui rihmojen varassa ristihämähäkin mestariteos. Suuri sädeaurinko ja kun yläilmojen aurinko juuri paraillaan nousi, välkkyivät näiden pienten kutojen rihmat kuin hopealangat, niin että Olavi tunsi kulkevansa kuin hopealla aidattua tietä, jonka varteen oli sinne tänne pistetty riemuin tervehtiviä sädellippuja. Samoin metsässäkin. Sielläkin juoksivat hopealangat molemmin puolin tietä, puusta puuhun ja näreestä näreeseen. Lippujakin lieskui siellä täällä, Sanotaan hämähäkin ennustavan onnea, ajatteli Olavi itsekseen. Ainakin ne nyt näyttävät minulle tietä viitoittavan. Ja väkevä halu kiidetti häntä miltei juoksujalassa jalassa eteenpäin. Eikö jo? kysäsi kirves maltittomasti Olalta. Ei, ei vielä, mutta pian, vastasi Olavi, kouraisten varresta lujempaan. Tästä päivästä se kaikki riippuu, ajatteli hän taasen. Se on kuin koe, jos minä sen kestän, niin tie on ainaiseksi selvä. Mutta jos minun vaellusvuoteni ovat minulta kaiken ytimen ja ponnen vieneet, niin silloin en minä toden totta tiedä, minne askeleeni käännän. Ja maltiton kiihko tarttui häneen ja lennätti häntä niin, että hiki pusertausi hatun reunan alta ja sai hänet odotuksesta vapisemaan. Ehkä minä liioittelen ja suotta hätäilen, ajatteli hän taasen itsekseen, mutta kun se on minulle elämän kysymys, ja kun en minä tiedä itsestäni vähääkään, vaan ratkaisu voi kallistua yhtä hyvin toiseen kuin toiseenkin puoleen. Hän ponnahutti kirveen korkeassa kaaressa, olalta eteensä, piti sitä vaakasuorassa ja pystyssä, ja heilautteli puoleen ja toiseen. Kirves tuntui kevyeltä kuin lehti, ja hän riemastui niin kuin pieni lapsi, niin kuin tämä jo olisi ollut kokeen koe. Vihdoin hän saapui määräpaikkaansa, mäen rinteeseen, jossa kasvoi pitkiä Sileärunkoisia kuusia ja mäntyjä. Tempasi takin päältään ja viskasi sen maahan, katsomatta mihin, ja hatun jäljessä samaa tietä. Vilkasi kerran ylös puuhun. Kirves kohoutui ja iski punervaan puunkylkeen, hänen ensimmäinen kädenlyöntinsä tutulle kotimetsälle kuuden vuoden päästä. Metsä vastasi raikkaalla kaijulla vastasi kolmelta taholta ja niin kovaäänisesti, että Olavi pysäytti uudelleen kohotetun kirveensä ja katsahti hämmästyneen vastaajiin. Vastaajat katselivat häntä kohotetuin päin ja kirkkain otsin, ei päätä nyökäytellen tai hymyillen, vaan niin kuin miehet miestä tervehtien, karskin katsein. Tervetulemastasi. Terve, vastasi Olavi välkähtävällä kirveen terällä. Ja niin he alkoivat puheella, kysellä ja vastailla ja keskenään haastella. Miksikö minä näin yksinäni häärään ja tällä lailla reudon, vastasi Olavi. Se asia nyt on sillä lailla, että. Ja hän kertoi koko asian punervien honganlastujen sinkoillessa ympärilleen. Vai niin, onneksi olkoon, vastasivat puut. Vastasivat ja kaatuivat toinen toisensa perään, niin että tanner jymisi ja metsä raikui. Olavista tuntui, niin kuin hän olisi ollut tulta täynnä, tulta, joka yhä vain paisui ja jännittyi, mikäli sitä singahteli kirveen kautta ulos. Hän otti kuin kunnian asiakseen katkaista aina yhdellä iskulla oksan, olipa se suuri taikka pieni, ja katkaisi ja innostui ja riemastui yhä enemmän. Tätä tässä minä ajattelen alushirreksi, puheli hän taasen, pitäisi siitä tulla. Hyvin sinä meidät tunnet, vastasivat puut. Tuollainen tervas sydän kestää miespolvia. Muuten olkoon meidän kesken sanottu, ettemme me teistä kirvesmiehistä liioin pidä, mutta kun noilla sinun hommillasi on sellaiset pohjat, niin iske huoletta. Hymyhuulillaan huulillaan sitä silloin kaatuu. Ja Olavi iski, niin kuin kaikkien niiden vuosien edestä, joina hän ei ollut kirvestä heilauttanut. Kun päivällisaika joutui, lepäsi hänen ympärillään ja kokonainen hirsi kaski. No, miltäs tuntuu, kysäsivät puut, katsellen kuinka hän takkihartioillaan söi kiireisesti kuivaa päivällistään. Eipä hullummaltakaan, hyvää minä tästä toivon, vastasi Olavi. Taas välähteli kirves, taas ruskivat oksat ja tanneri jymisi. Onpas tuossa paha mutka, puheli Olavi, vaan sijansa se sekin saa. Kelpaa hyvin ikkunain välivaloiksi. Niin niin, itse sinä sen paraiten tiedät, sanoivat puut, vaan montako niitä ikkunoita oikein tulee ja, ja montako huonetta, siitä sinä et ole vielä mitään virkkanut. Kaksi huonetta vain, tupa ja kamari, mutta suuria molemmat, selitti Olavi. Ja hän kertoi kaikki tuumansa, ikkunat ja ovet, uunien sijan ja kuistin satula kattoineen, aivan kaikki, niin kuin hän oli ajatellut. Vai niin, mutta minnekäs sinä sen talosi aiot sijoittaa, kysyivät taas sen puut. Sille pienelle kummulle, ison suon rantaan, niin minä olen ajatellut. Ison suon rantaan, huudahtivat puut ja katsoivat ihmetellen toisiinsa ja olaviin. Mutta sitten niiden kasvoille levisi voitokas ilo. Terve, huusivat he yhteen ääneen. Terve ja menestys salvakoon seinesi ja onni kaartukoon niiden yli katoksi että vielä löytyy joku, joka uskaltaa metsässä elämänsä aloittaa. Sitä minä itsekin toivon, sitä enkä mitään muuta. Mutta eivätkö ne sano sinua hulluksi, ihmiset? Eipä ne tiedä minua miksikään mainita, kun ne eivät vielä tiedä kokonaista minun tuumistani mitään, vastasi Olavi. Parasta onkin, sanoivat puut. Sitten he alkoivat keskustella isosta suosta ja suurista viemereistä ja mullan laadusta suon rantamaalla ja kaikista Olavin suunnitelmista. Kirves yhä heilui ja lastut lentelivät. Metsä raikui ja pakina jatkui. Ja sen kerran vierähti päivä iltaa niin nopeasti, että Olavi aivan hämmästyi, kun huomasi alkavan jo hämärtää. No, mitenkäs se nyt kuuluu se päätös? kysäsivät puut odottaen. Olavi ponnahteli rungolta rungolle ja luki puut. Sai niitä neljänkymmeneen ja hymyili. Niin, että vielä minä ainakin huomenna tulen, vastasi hän reippain mielin. Ja kun sinä tulet huomenna, niin sinä tulet aina, sanoivat puut. Näkemään asti. Olavi asteli iloisesti vihellellen kotiinsa päin. Hänestä tuntui niin kuin se mökkinsä olisi jo miltei valmiina hänen sisässään. Nurkat salvettuna ja katto tuolit paikoillaan. Ja se oli niin suuri, että se täytti ja pingotti häntä. Ja niin vankka, kuin se olisi ollut uusi luisto, joka oli tänään hänen sisäänsä kasvanut. Luku 22 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 23. Tämä Librivox-äänite on julkista omaisuutta. Yhtyviä polkuja. Hirvioen kylän päässä, 28.9.1897 Kyllikki Sinä varmaan hämmästit saadessasi näin monen vuoden päästä minulta vihdoinkin kirjeen. Vihdoinkin, sillä en tiedä enää tarkoin edes osoitettasi. Oletko vielä kyllikki, vaiko mahdollisesti joku se ja se, jota minä en tunne? Olen taas liian ylpeä tiedustaakseni mitään sinua koskevaa keneltäkään muulta kuin itseltäsi. Ja sitten asiaan. En ole päässyt sinusta koskaan aivan täydelleen irti. En tahtomallanikaan. Olen koettanut sinut unohtaa, repiä joka ainoan piirteesi sielustani, mutta sinä olet siitä huolimatta kulkenut minun jälessäni kylästä kylään ja vuodesta vuoteen ja nyt viime aikoina sinä olet alkanut lakkaamatta väikkyä minun silmieni edessä. Onko se ollut sinun, ystävän ajatuksesi, joka on sillä lailla minua seurannut? Vai onko se ollut minun paha omatuntoni, vaiko minun se ihmiseni, joka on sinua kaivannut ja lakkaamatta hiljaisuudessa sinun peräsi huutanut? Vaikka minä olen koettanut väkivaltaisella kädellä sen suun tukkia. Sitä en tiedä. Tiedän vaan, että minä olen nyt koskeni laskenut ja kulkuni kulkenut ja asettunut kotipuoleeni. Tunnustan suoraan, että olin väsynyt ja masentunut, revitty ja raadeltu, kun palasin kotiin. Nähdäkseni viimeisen kerran äitini ja saattaakseni hänet hautaan. Enkä voi sanoa nytkään olevani paljon parempi, jonkun verran sentään. Tunnen sisässäni jotakin, joka kasvaa ja ponnistelee. Jotakin, josta voin toivoa. Ja se on jo jotain sekin. Rakennan paraikaa itselleni mökkiä, ja siihen liittyy vähän muitakin tuumia. Yhä kuitenkin näissä puuhissani kaipaan, ja se kaipuu käy päivä yhä huutavammaksi. Ystävää ja toveria, jota voisin kunnioittaa ja johon voisin täydellisesti luottaa. Ei toveria onnea jakamaan, vaan toveria kärsimään ja ponnistelemaan. Et voi arvata, kyllikki, kuinka paljon minä olen näinä viimeisinä aikoina sydämeni syvyydessä kärsinyt, epäillyt ja habuillut. Onko minulla ollenkaan oikeutta vaatia itselleni toveria? Voinko luvata hänelle mitään? Ja kenelle? Kyllikki. Sinä tunnet minut siksi tarkoin, että tiedät ja arvaat, mitä kaikkea tuohon yhteen sanaan sisältyy. Se ei ole ollut pieni eikä helppo kysymys. Nyt minä luulisin kuitenkin olevani siitä omasta puolestani täysin selville. Siksi kysyn, uskaltaisitko sinä vielä kerran lähteä minun kanssani vesille? Ei joen yli, vaan sille uintiretkelle, jonka päätä ei näy. En voi taata, että pääsemme koskaan onnellisesti rantaan. Voin ainoastaan luvata, että jos sinun kätesi on vielä vapaa, ja sinä sen vapaasti ja luottavasti minulle ojennat, niin en minäkään ole siitä koskaan hellittävä. Kävi miten kävi. Vielä. Uskaltaako Moision tytär lähteä mökkiläisen vaimoksi? Sillä mitään muuta en voi enkä tahdo hänelle tarjota. Jos hän siihen uskaltaa, silloin minäkin luulisin uskaltavani, vaikka mihin. Ja vielä, tahdotko liittää kohtalosi minuun? Vai ehkä halveksit minua? En tahdo itseäni puolustella, eikä siitä olisi mitään hyötyäkään. Sillä tiedän, etteivät yksityisseikat vaikuta sinun päätökseesi, vaan se peruskäsitys, minkä olet minusta ihmisenä saanut. Yksi asia ennen kaikkea. Ei sääliä, eikä armopaloja. Luulisin tietäväni, ettei kumpainenkaan meistä tarjoa, eikä huoli armopaloista, mutta olen kuullut sanottavan, että säälillä on naisen sydämessä suurisia. Tahtoisin kuitenkin sanoa, ettei sillä montakaan väliä päästä, jos se toinen, aikaisempi tunne kerran on kuollut. Ja sen vain sinä tiedät. Vieläkö isäsi elää? Ja onko hän yhä entisellä kannallaan? Mutta sehän ei merkitse mitään tässä asiassa. Jos me olemme yksimielisiä, niin sinulla saa olla vaikka kymmenen isää. Sillä nyt minä tahdon niin kuin se tahtoo, joka vie tahtonsa perille. Kuulemaan asti, kyllikki. Tiedät, että odotan jännityksellä kirjettäsi. Sehän voi tuoda mitä tahansa. Mutta tiedän, että miten asiat muuten ovatkin, se tuo suoran. Ja vilpittömän vastauksen. Olavi. Osoitteeni on Olavi Koskela. paikka -osote sama kuin ylempänä. Kohisevassa lokakuun toisena päivänä 1897. Olavi. Sinun kirjeesi on tavannut entisen kyllikin, ja minä olen tavannut sinut kirjeessäsi jokseenkin sellaisena kuin saatoin odottaa. Olet ylpeä ja vaatelias niin kuin ennenkin vaikka vähän toisella tavalla. Ja se on hyvä, sillä jos sinä et sellainen olisi, niin se saisi minun epäilemään. Kyllä minä uskallan. Kaikkeen. Minun ei ole edes tarvinnut sitä enää miettiä, sillä minä olen kerran siinä suhteessa mietteeni miettinyt ja päätökseni tehnyt ja pysynyt sinulle uskollisena. En häpeä tunnustaa, etten ole ollut sinusta niin tietämätön kuin luulet. Olen seurannut syrjästä askeleitasi aina siihen saakka, kun kotiisi läksit, ja päättänyt odottaa sinua siksi, kunnes kaikki toivo on mennyt. Pidän oman tuntoni velvotuksena juuri tänä hetkenä sanoa, että näin on ollut. Tietääksesi, ettei tämä kirjeeni perustu mihinkään kauniisiin toiveisiin tai tietämättömän luuloihin, vaan vakavaan selvyyteen siitä, mikä minua sinun kanssasi odottaa. Älä pelkää armopaloja, Olavi. Minä uskon kohtaloon ja sen tarkoitukseen. Olen näinä viimeisinä vuosina usein miettinyt, onko minun elämälläni mitään tarkoitusta ja miksi kohtalo niin kummallisesti meidät kerran yhteen toi. Kiusatakseenko ja haavoittaakseenko. Ja päätös on ollut, että jos minun elämälläni on joku tarkoitus, niin sen tarkoituksen täytyy liittyä sinuun. Ja että jos kohtalolla silloin oli joku tarkoitus, niin sinä tulet vielä kerran minun luokseni, vaikka vuorien takaa ja sinä tulit, ja tulit juuri se sana huulillasi, jota minä olen vuosikausia odottanut, että minä olisin sinulle tarpeellinen. Se oli se oikea tunnussana, jonka kuullessani en enää mieti, en kysele enkä epäile, vaan vastaan silmää räpäyttämättä. Olen valmis. En minäkään luule, enkä toivokkaan, että tiemme on kulkeva kukkasten yli. Mutta tunnussana on oikea, siitä minä pidän kiinni, ja se on vievä varmasti lopulta perille. Tule, Olavi, tule pian. Minä odotan sinua. Neljän vuoden odotuksella, neljän vuoden kaipauksella, koko minun elämäni kaipauksella. Sinun, vedenneitosi, jälkikirjoitus. Isä on entisellään, mutta siitä asiasta sinä olet sanonut minunkin ajatukseni. Yhtä pyytäisin. Tahtoisin tavata sinua kahden kesken ennen kuin astut isäni eteen. Pelkään nähdä sinua näin monen vuoden päästä vasta hänen läsnä ollessaan. Etkö voisi tulla ensin muinaiseen yhtymäpaikkaamme ja ilmoittaa ennakolta kirjeessä päivän ja hetken. Kyllikki. Luku 23 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta Kirjoittanut Johannes Linnankoski Luku 24 Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Kosinta Olavi astui Moision portaita ylös. Hän oli mielen jännityksestä miltei kalpea, mutta tunsi itsensä niin voimakkaaksi ja horjumattomaksi, että voisi kuulla tyynesti mitä tahansa kuulla ja nähdä ja vaatia hellittämättä osaansa. Avasi oven ja astui sisään. Huoneessa oli kaksi ihmistä. Toinen oli tuikean näköinen, kulmainen ukko, joka mitään aavistamatta juuri asteli perältä ovelle päin. Se toinen oli levotonta odotusta täynnä ja luuli sydämensä hypähtävän rinnasta, kun ovi avautui. Kaikki kolme naulautuivat paikkaansa. Päivää, tervehti Olavi kunnioittavasti, miltei pojanomaisen nöyrästi. Kukaan ei vastannut. Olavi näki vain, kuinka ukon tavattoman tuuheat kulmakarvat vetäytyivät toisiinsa päin, kuin kaksi mustan kellahtavaa ukkospilveä. Päivää, kuului vihdoin perältä päin kuivan lyhyesti, sillä äänen painolla, että sen on kunniallinen talo velkaa maantierosvollekin. Mutta velka oli nyt maksettu, ja sitten tuli kuin halkokirveillä iskien. Kun me erosimme, niin minä pyysin, että ette enää ikänä ilmestyisi minun silmieni eteen. Onko teillä jotain asiata? Nuori tyttö nojautui kalpeana asti ja kaappia vasten. On, vastasi Olavi tyynesti. Meidän ensi tapaamisemme ei ollut sellainen kuin sen olisi pitänyt olla. Minä pyydän sitä kertaa anteeksi ja pyydän nyt uudelleen tyttärenne kättä. Souvari, Kivahti vihasta ja harmista vapiseva ääni. Niin, mutta älkää kiivastuko. Tukki, souvari! Kimahti uudelleen ja ääni oli niin täynnä ylenkatsetta ja loukattua kunnian tuntoa, että se viilsi kuin veitsi ja puri kuin hohtimet. Tumma punalensi Olavin otsalle ja hän saattoi vaivoin hillitä sitä, mikä hänen sisässään alkoi kiehua. Niin, sanoi hän harvaan ja painokkaasti. Saven kääntäjöitä on joka nurkassa, mutta oikeita tukkisouvareita harvassa. Ukon kulmakarvat kohoutuivat kerran ja painautuivat sitten entistäkin syvempään kuin hyppyyn kyyristäytyvät kissat. Ulos! hyrähti hän kuin ladattu ukkospilvi. Sitä seurasi syvä äänettömyys. Olavi purasi huultaan, mutta katsahti sitten uhmaten ukkospilveen ja puhui kuin kuohuva kevät koski. Tää joitte minut kerran ulos ja minä menin, mutta nyt en astu askeltakaan ennen kuin asiamme on selvä. Minä tulin luoksenne nöyrällä mielellä ja pyysin silloista anteeksi, vaikken vielä tänä päivänä tiedä kummallako meistä olisi enemmän anteeksi pyydettävää. Ja minä menen nytkin, mutta en käskemällä enkä yksin, vaan vaadin mitä minulle kuuluu, vaikka se olisi tähtenä taivaalla. Hukko oli kuuristunut eteenpäin. Hänen kätensä olivat puristuneet nyrkkiin ja hän syöksyi sanaakaan sanomatta kiivain askelin ovea kohti. Olavin päätös oli silmänräpäyksessä valmis. Hän ottaa tuon näkäisen ukon syliinsä kuin lapsen, istuttaa hänet peräpenkille ja sanoo, istukaa siivosti ja puhukaa siivosti asiasta, niin kuin vanhalle miehelle sopii. Hän astui päättävästi ukkoa vastaan. Isä, kuului silloin kaapin luota, ja kalpea tyttö astui nopeasti eteenpäin, rientääkseen yhteen syöksyvien väliin. Isä, minä... minä kuulun hänelle. Isä pysähtyi, niin kuin ja olisi iskenyt häntä takaa ratkaisevana hetkenä. Pysähtyi, kääntyi tyttären ja katsahti pitkään. Sinä, uudahti hän kummastuneena, vai oikein sinä kuulut hänelle? Lisäsi hän selkäpiitä karmivalla ivalla. Ja ehkä olet häntä oikein odottanutkin nämä vuodet, jolloin minä en ole saanut sinusta kenellekään ihmiselle kuuluvata. Niin olen, kuului tyyni, rauhallinen vastaus, ja minä olen päättänyt ruveta hänen vaimokseen. Ukko astui pari kiivasta askeletta tyttöön päin. Vai olet sinä päättänyt? Se sai tytön miltei säpsähtämään. Minä olen niin ajatellut, sanoi hän nöyrällä äänellä, ja minä toivoisin, että isä sallisi sen tapahtua suosiolla vaan jospa minäkin olisin jotain päättänyt. Ukkosuoristausi suoristausi, seisoin kuin vanha naava kuusi keskellä permantoa. Ja nyt voitte kuulla minun päätökseni. Moisi on tytärtä, ei anneta tukki jätkälle. Hävetköön se, joka kehtaa pyytääkään. Hän sanoi sen sellaisella isänmahdilla ja valtian varmuudella, kuin se olisi ollut päätös, josta ei enää voi vedota. Seurasi äänetön jännityksen hetki. Kyllikin pää oli painunut alas kuin raskaan iskun tapaamana. Mutta sitten se kohosi jälleen, hitaasti ja itse tietoisesti. Ja Olavi huomasi hämmästyksekseen, että noilla kahdella, jotka seisoivat vastatusten, oli siinä hetkenä sama asento, sama ylpeä ryhti ja sama päättäväisyys kasvoilla. Vaan jospa Moision tytär siitä huolimatta menee tukki He lähti kuin vasaralla teräskangen kylkeen. Ukon pää kohosi entistäkin ylemmäs. Niin hän menee tukki jätkän lutkana, vaan ei minun tyttärenäni. Tömähti, kuin iso moukari alasimeen. Sitten oli taas sen hiljaista. Kyllikin poskille sävähti harmin puna, ja Olavi tunsi kiihkeätä halua toteuttaa äskeisen aikeensa. Mutta hän ymmärsi, että noiden kahden täytyy saada itse suorittaa asiansa. Kolmas sen vain pilaisi. Valitse, Sanoi isä kylmen arvokkaalla äänellä. Ja valitse pian. Tuo toinen odottaa. Yksi sana vielä. Hänen äänessään väreili vihlova. Voiton varma Iva. Jos sinä päätät nyt mennä, niin sinä lähdet tällä minuutilla. Ja lähdet juuri samassa puvussa kuin aikoina sitähän taloon tulitkin. Ymmärrätkö? Tee päätöksesi. Se iski niin yllättävänä ja syvän alastomana että molemmat nuoret seisoivat hämmästyneinä ja neuvottomina. Täytyykö minun näin valita? kysyi tyttö kalpeana, miltei rukoilevalla äänellä. Täytyy. Tyttö lennähti punaiseksi ja kalpeni taasen, ja seisoi niin liikkumattomana, kuin hän ei olisi ensinkään hengittänyt. Kyllikki, sanoi Olavi liikutuksesta väräjävällä äänellä. Minä en soisi isän ja tyttären välien särkyvän, mutta jos sinun päätöksesi lankee niin päin, niin... Hän tempaisi rajusti palttoon päältään, ja hänen äänensä vapisi harmista ja katkeruudesta. Niin on tässä aluksi sen verran verhoa, ettei sinun tarvitse alasti maantielle astua. Ukko hymähti myrkyllisen hymähdyksen, ja hänen kasvoillaan ilkkui alaston iva. Mutta tytön poskille kohosi lämmin puna, ja silmä lennätti Olaville salaisen kiitoksen. Olavi seisoi kuin elämän ja kuoleman edessä. Tyttö seisoi yhä lattiaan tuijottaen. Heitä molempia katseli Ukko, Ilkamoiva Iva kasvoillaan. Silloin tytön pää hiljaa kohoutui ja hän ikään kuin kasvoi ympäristöön korkeammaksi. Kädet kohosivat rauhallisesti. Puseron napit avautuivat yhdellä vetäisyllä. Sitten vyötäisnauha. Pusero lepäsi sängyn päälaudalla ennen kuin katselijat ennättivät oikein oivaltaa, mitä oli tapahtunut. Iva hymä kuoli ukon kasvoilla. Olavin valtasi hurja riemu. Hänen olisi tehnyt mieli paljain käsivarsin seisovat tyttö olalleen ja kiitää taakkoinensa ulos. Mutta tyttö seisoi rauhallisena paikallaan. Päällyshameen haka avautui. Hamme teki seuraa. Ukon kasvot kävivät tuhkan harmaiksi. Olavi kääntyi selin, ja inho ja viha tomalsivat häneen niin rajuina, että veri pakeni hänen kasvoiltaan. Kiiruhda, kuului hänen tukehtunut äänensä olkapään yli. Tyttö seisoi yhä paikallaan, kalpeana, mutta rauhallisena. Alushameen nappi avautui ja... Lopeta jo, kuului isän ääni kuin maan alta. Olavi kääntyi ympäri ja tyttö katsahti isänsä kysyvin silmin. Enkää, olkaa, ota, vie, huusi ukko niin kuin se, joka ei tiedä mitä sanoo. Sinä näytät olevan sukuusi, kelvoton. Huusi hän tyttärelleen. Vaikka sinulle olisi sopinut paremmin housut kuin hame. Ja sinä! Totta kai jaksat vaimosi elättää, kun jaksat sen väkisin ottaakin. Hävytön. Kuumat veret törmäsivät nuorten kasvoille. Mutta he seisovat yhä hämmästyneenä. Kykenemättä jäsentäkään liikauttamaan. Pane jo päällesi sanoi ukko tuskaisella äänellä. Ja sinä siellä, käy istumaan. Kyllikin valtasi äkkiä sellainen kainouden tunne, kuin hän olisi seisonut alasti suuren miesjoukon edessä. Hän tempasi hameensa ja buseronsa ja juoksi kiireisesti kamariin. Vanha moisio oli niin kuin häneltä olisi selkäranka sulanut, kun hän vetäytyi peräikkunaa kohti. Istahti penkille, vaipui kyynärpäänsä varaan ikkunan lautaa vasten ja tuijotti ulos. Ola istahti sivupenkille, ja hänet valtasi säälin tunne nähdessään vanhan miehen niin masentuneena. Hetkisen päästä tuli kyllikki sisään, punottavana ja liikutettuna. Tuli ja hiipi hiljalleen kaapin luo. Nuoret katsahtivat pikaisesti toistensa silmiin ja jäivät sitten katselemaan ikkunan pielessä istuvaa vanhaa miestä. Äänetöntä hiljaisuutta jatkui kotvan. Vihdoin ukko kääntyi hänen kasvonsa olivat liikutetut, mutta niillä lepäsi arvokas, miltei juhlallinen vakavuus, kun hän katsoi suoraan Olaviin. Kun meistä nyt näyttää pakostakin tulevan sukulaisia, aloitti hän, niin minä toivoisin, että meidän välimme olisi ainaiseksi selvä. Minun suvussani on tapana sanoa sana ajallaan ja antaa korvapuusti paikallaan, mutta ei sitten enää menneitä rehtiä. Se on kunnioitettava tapa, sanoi Olavi, tietämättä oikein mitä sanoisi. Jokseenkin sama kuin minunkin isälläni. Seurasi taas sen hetkisen äänettömyys. Ja kun minusta nyt tulee Appi ja sinusta vävy, niin meillä kai olisi yhtä ja toista puhuttavaa, jatkoi Ukko, lauhtuneella äänellä. Haluaisin tietää, miten olet aikonut tämän jälkeen elämäsi järjestää. Aiotko vielä naituasikin maailmaa kiertää? En. Olen sen jo jättänyt ja asettunut kotipuoleeni, jossa rakennan paraikaa itselleni mökkiä, vastasi Olavi. Hmm, vai niin? Muuten, on kerran käännyttyä tälle tolalle, olisi tässä meilläkin ollut mökkiä jo entisestään. Sillä niin kuin luultavasti tiedätte, ei minulla ole miehistä perillistä ja itse alan käydä ja vanhaksi. Olavi katsoi pitkään vanhan moision silmiin. Nyt vasta minä ymmärrän, mitä te sillä tarkoititte, ettei teidän suussanne ole tapana menneitä märehtiä, sanoi hän. Enkä minä voi kyllyksi kiittää teitä hyvyydestänne, mutta asia on siten, etten minä voi asua missään entisissä mökeissä, vaan minun täytyy itse rakentaa ja itse peltoni raivata. Minulla olisi ollut talo siellä kotonakin, mutta en minä voinut siihen ruveta. Talo, huudahti ukko ja nousi seisoalleen. Mistä sinä sitten oikein olet kotoisin? Hirvioin kylän päästä, jos olette kuullut puhuttavan, vastasi Olavi. Olen nuorempana käynytkin siellä päin, puheli Ukko lämmenneenä, Kävelen Olavia kohti. Ja mistä sieltä? Kysyi hän vetäen pöydän eduslavitsaa ulospäin ja istuutuen sen kulmalle lähelle Olavia. Koskelasta. Koskelasta? Isosta koskelastako? Onhan se isonlainen, vastasi Olavi. Ukko suoristausi luoden pitkän, tiukan katseen. Ja miksikäs sinä et voinut tätä jo silloin sanoa, kun ensi kertaa meillä kävit? Se olisi ollut parempi sekä sinulle että minulle. Siksi, vastasi Olavi, ja hänen poskipäilleen levisivät tummat punat. Etten minä ole aikonut koskaan ottaa vaimoa koskella nimellä, enkä koskelaisille, vaan omalla nimelläni ja itselleni. Vai niin, vai niin, sanoi Ukko, ja katseli häntä pitkän aikaa äänettä kiireestä kantapään. Vai sillä tavalla? Mutta sitten hän näki vilaukselta jotakin pihalta. Älä ole milläsikään, sanoi hän ystävällisesti, nosten kiireesti ylös. Hevoset näyttävät tulleen pajasta. Minun pitää pistäytyä hiukan ulos. En minä siellä monta minuuttia viivy. Tupaan jääneistä tuntui niin kuin nyt olisi ollut sunnuntai-aamu myrskyisen lauantai-yön jälkeen, ja kellotapulista paraikaa soitettu huomen Kaapin luona seisova tyttö riensi punottavin poskin olavia kohti, joka nousi häntä vastaan. Riensi ja kietoi hurmautuneena kätensä hänen kaulansa ympäri. Nyt vasta minä alan ymmärtää, millainen sinä oikein olet. Ja minä, millainen sinä oikein olet. Luku 24 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 25. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Katkennut kieli. Syy silta käveli mustissaan. Käveli teillä, hiipikedoilla ja istuskeli metsissä. Ojissa kultava vesi polkujen suuntaa osotti mutta moisio loisti kuin nuotio mustassa yössä. Jokaisesta ikkunasta tulvi punakeltainen valo voimakkaana ja täyteläisenä, niin kuin rakennuksen sisus olisi ollut ilmitulessa. Ja ulkona kiistelivät punaiset, keltaiset, siniset ja vihreät valot keskenään. Ne keinuivat pienissä paperilyhdyissä maantieltä kuistin eteen johtavan pihatien molemmin puolin. Keinuivat pitkissä köysissä, niin kuin mantereita kulkenut paikkakunnan maalari ne oli järjestänyt, ja viskelivät toisilleen kompasanojaan ja sutkautuksiaan. Kuistin otsikossa keinui monivärinen valoköynnös, ja itse kuistissa himmeleinä riippuvia yksityisiä lyhtyjä. Ja talosta kuului äänen humina ja puheen sorina, niin kuin nuotion ympärillä istuvasta suuresta miesjoukosta, kun ne tarinoivat hiljaisella äänellä. Humu oli kuin säästys, jonka lomitse kuului ulkoa selvempiä ääniä, kimakoita ja syviä, karkeita ja vienoja, loppumatonta askeleiden tassutusta ja hiipiviä kuiskauksia nurkkien takana. Koko kohisevan elämä, ääni ja valo näytti tänä iltana moisioon keräytyneen. Viulu vingahti, tuvan sisus kohahti, lattia tömähti ja ikkunoiden ohitse kiisi loppumaton sarja päitä ja vartaloita. Vihkiminen oli suoritettu ennen hämärän tuloa, sitten oli syöty ja juotu ja tanssittu, ja yhä tanssittiin puoliyön jo lähetessä. Sulhanen oli komea, morsian sulhasen vertainen. Ei oltu ennen nähty niin uliesta paria, sen tiesi jokainen omasta näkemästään. Sillä jokainen oli heidät nähnyt. Kaikki eivät tosin saaneet koskaan omaa sisäänpääsyvuoroaan, mutta maitamantereita kiertänyt maalari kuiskasi jotakin ulkona seisovain korvaan, ja ulkona huudettiin sulhasta ja morsianta. Ne ilmautuivat kuistille kukkaspoikineen ja tyttöineen, ja puolipimeällä pihalla huudettiin eläköitä ja hurraata. Kaikki kävi niin kuin suurissa kaupungeissa, vakuutti maita mantareita kulkenut. Sulhanen oli onnellinen, kelpasikin sellaisen tytön rinnalla. Ja morsian oli onnellinen, kuinkas muuten, niin monen vuoden uskollisen odotuksen perästä sillä jokainen tiesi, että hän oli odottanut. Jokainen tunsi tarinan kummallisesta kosinnasta, koskenlaskusta ja punaisesta laulusta lahden rannalla. Ja niihin liittyi loppumaton sarja katkelmia sulhon seikkailuista ja morsiamen uskollisuudesta, jolla ihmisten runonhenki kerran lentoon päästyään jatkoi ja täydensi tarinaan. Ja tarinat kiersivät miehestä mieheen pihalla ja hiipivät hiljaa itse häähuoneeseenkin, aivan sulhon ja morsiamen läheisyyteen. Kaiken päällä kimmelsi seikkailun ja sankarisadun sädekehä luoden pöydän päässä istuvan vanhan moisionkin harmaille hapsille kunnian kultaa. Taas huudettiin sulhasta ja morsianta. Satuparia, miehekkyyden ja uskollisen rakkauden ihailtuja ilmikuvia, joita silmä ei väsynyt näkemään. Taas kuisti, taas vyöryivät innostuneet eläköön ja hurraa huudot kilvan pihalla ja taasen pujotti he yksi ja toinen utelia sisään painautuvan joukon jatkona häätupaan. Sekin loisti ja säteili. Valkoisilla lakanoilla verhottu laipio hohti kuin nuoren yöllä sataneen lumen peittämät katot aamun vaietessa. Seiniä verhosi kauttaaltaan sama valkea vaippa, mutta seinälakanoilla someili siellä täällä pieniä köynnösseppeleitä ja vihreitä katajaruusukkeita, ruusukkeita, jotka kohosivat kuin nuori vihanta elämä puhtaan valkealta pohjalta. Tanssi taukosi hetkeksi. Kutsuvieraat vetäytyvät kamarin suojiin virvokkeita saamaan. Naiset morsiamen kerran, miehet appiukon ja sulhasen kanssa erikseen. Tarjoajat kulkivat edestakaisin, lasit ja posliinit kilahtelivat, hilpeä puheensorina täytti huoneet, ja ihmisten silmissä läikkyi hääilo kuin kirkas juhlajuoma läpikuultavissa laseissa. Taas vingahti viulu, ja vieraat alkoivat painautua tupaan. Miehet vielä lasejaan ja kuppejaan tyhjentelivät ja tupakoitaan tupruttivat, mutta pian hekin läksivät. Viimeisenä kulki sulhanen, mutta hän muisti unohtoneensa ottaa pelimannille tupakkaa ja palasi sen vuoksi vielä takaisin. Ja kun hän oli otettavansa ottanut ja kääntyi ympäri mennäkseen, seisoi hänen edessään lyhyt, tanakahko, vielä nuoren puoleinen mies. Olavi miltei säpsähti, että mies ilmestyi niin äänettä ja niin äkkiä kuin aave, ja seisoikin kuin aave, liikkumattomana ja muutenkin kummallisen näköisenä, hajasäärin, vasen käsi housun taskussa, oikea veltossa puuskassa kupeella, hattu kaukana takaraivolla ja paksu tulipäinen sikaari suussa, muuten hienosti puettuna kiltokaaluksineen punaisine rusettineen ja paksuine hopeaperineen liivin päällä. Samean kiiluvat silmät tuijottivat jäykästi Olaviin. Olisi pari sanaa sulhaselle, jos olisi aikaa kuulla, sanoi mies paksun käreällä äänellä, sikari yhä hampaissa. Miksikä ei? Ainahan sitä. En edes tunnekaan, Olavi vastasi. Kyllähän me tuttuja ollaan, Tulisi sikaria myöten, ja hänen paksussa äänessään poreili jotain salaperäisen myrkyllistä. Enemmänkin kuin tuttuja, vaikka me olet tainneet tulla esitellyyksi. Mies astui askeleen olavia kohti. Sinä vietät tänä iltana häitäsi. Minä tulin onnittelemaan. Sinun, joka olet niin monen tytön sydämen vääntänyt ylösalaisin, ja niin monen pojan mielen muuttanut sydeksi. Sinun ehkä olisi hyvä tietää. Mitä? Huusi Olavi, kuohuvin äänin kuin tilille vaatien. Miehen lasittavat silmät pullistuivat ulospäin, ja niiden terien keskeltä tunkeusi kuin kaksi tuli kuumaa neulan kärkeä. Sinun, jolla on ollut koko maailma vallassasi, mutta joka kuitenkin olet vienyt niin monelta köyhältä mieheltä ainoan karitsan. Sinun, ehkä olisi tänä iltana hyvä tietää, että, että luuletko sinä itsekään valkoisen karitsan saaneesi. Ja mies näki, kuinka Olavin hahmo mustui kuinka hänen sieraimensa laajenivat ja värisivät ja kuinka hän tärisi kauttaaltaan kuin kaatuva puu, joka odottaa vain viimeistä kirveen iskua. Mies päätti iskeä sen yhteen jaksoon. No, miltä tuntuu? Onnittelen! Hän kumarsi ilkamoiden. Minulla onkin suurempi syy kuin muilla, koska me taidamme olla niin kuin osa miehiä samassa. Kurja, raukka, kele, räjähti Olavin salpansa murtava tuska ja raivo. Syöksähdys eteenpäin, kaksi vihan karkasemaa kättä iskeytyi rintapieliin ja mies kohosi kynttilänä ilmaan. Siunaa itsesi, sähähti Olavi hampaittensa välitse, pitäen miestä yhä koholla ja puristaen häntä rintapielistä niin, että tärketty paita rutisi. Mies sätkytteli muutamia kertoja jalkojaan, mutta sitten ne riipahtivat hervottomina alas, kasvot kavahtivat kalpeiksi Sikari putosi suusta, ja Olavi tunsi, kuinka puvun sisässä oleva räytyi äkkiä veltoksi riippuvaksi lihakasaksi. Minä taidan olla ju ju juovuksissa, enkä tiedä, mi, mi, mi tohisi kalpeitten huulien välistä, kuin lopputohahdukset tyhjentyvästä palakeesta. Kiitä onneasi, että niin on. Muuten, Olavi laski miehen tymähtäen lattiaan. Ulos! Kalpea mies, joka tuskin pysyi jaloillaan, kääntyi puoleen ja toiseen kuin pyörtynyt. Kääntyi vihdoin kokonaan ympäri ja huojui sanaakaan sanomatta ulos. Olavi seisoi keskellä huonetta. Hänen korvansa humisivat ja kynttiläin liekit tanssivat piirongilla. Totta, kukaan ei uskaltaisi, ellei se olisi totta. Se oli niin luonnollista, ettei hän hetkeäkään epäilyt juopuneen miehen puhetta. Kohtalo, jonka sekaantumista hän oli kuin aavistaen pelännyt, ja joka nyt yllätti ja murskasi kaikki yhdessä silmän repäyksessä. Viulu vingahti tavallista äänekkäämmin ja permanto tömähti niin, että koko rakennus tärisi. Tuvassa aloitettiin uutta tanssia. Olavista tuntui niin kuin Viulu olisi nauranut loppumatonta, korvia vihluvaa ilkka naurua, niin kuin kaikki nuo ihmiset olisivat nauraneet ja hyppineet kilvan hänen häväistystään. Ei, loppu tästä helvetistä tulla pitää. Ja heti. Huudahti hän ääneensä. Syöksyen kamarista ulos ennättämättä edes ajatella, miten lopun tekisi. Joukko hymyileviä silmiä tähtäsi Olaviin, kun hän astui tuvan kynnykselle ja pysähtyi siihen hetkiseksi ahdingon vuoksi. Ja siinä hänelle selvisi, ettei hän voinut ruveta puukkojunkkarin tavoin tupaa tyhjentämään. Sulhaselle tehtiin laitapuolella tilaa ja hän riensi kapeata railua myöten perälle viuluniekan luo. Myötkö viulusi? Kuiskasi hän soittajan korvaan. Jos joku haluaisi ostaa, on pyytänyt minun kysymään. Hinnalla ei tingitä. Enpä tiedä, on vaikea luopua, vastasi pelimanni hiljentäen viulunsa ääntä. Myötkö viulusi? Haluttaisiin. Tarvittaisiin. Olkoon menneeksi 30 markasta. Hyvä, ostaja tulee pian. Mutta muuta nyt polkaksi ja soita niin kuin se, joka hyväilee rakastettuaan viimeisen kerran. Repäsevä tahti. Viuluniekka nyökäytti päätään. Olavi astui suoraan erään nuoren tytön luo ja kumarsi. Viulu hiljeni ja he lähti samalla polkaksi niin repäisevästi, että tanssijat jäivät hämmästyneenä katsomaan. Mutta Olavi kiisi tyttönsä kanssa kuin tuulispää, Useat muutkin parit läksivät taasen liikkeelle. Mutta he lopettivat pian, sillä kaikkien silmät kiintyivät sulhaseen, joka oli kuin yliluonnollisen voiman haltioima. Silmät säihkyivät, huulilla väikkyi salaperäinen hymy, ja kulmilla paloi ylpeä uhma. Kaikki katsoivat ihmetellen ja ihastellen. Sellaista tanssia ei oltu koskaan nähty. Olavi otti toisen tytön, ja kolmannen. Veikutakin vain pari kierrosta ympäri ja vaihtoi taasen, ei saatellut heitä paikoilleen, vaan ikään kuin kevyesti heitti luotaan ja kumarsi uudelle. Ja tempasi hänet samassa hurjessa vauhdissa, aivan kuin edellisen jatkoksi. Mitä hän se tarkoittaa, kuiskailtiin väkijoukossa. Se tanssittaa nyt kaikki tytöt. Viimeisen kerran poikamiehenä. Tosiaankin. Ja ihmiset hymyilivät ja katselivat ihailen hurjaa, salaperäistä tanssia. Olisikin ollut ihme, ellei häissä olisi ollut jotain kummallista, kuin kaikessa muussakin. Olavi pyöräytti taasen toverinsa kevyesti syrjään ja kumarsi sitten erittäin syvään ja kohteliaasti. Kyllikille, joka seisoi hämmästyneenä ja levotonna, tietämättä mitä ajatella. Soittoniekka, joka näki kenen hän nyt otti, puristi viulunkoppaa lujemmin rintaansa ja juoksutti kaiken tulensa jousen jouhiin. Viulu vinkui ja valitti, ja morsiuspari kiisi kuin ilmassa, sulavana ja hurmaavana. Kiisi kerran, kaksi, kolme, neljä kertaa tuvan ympäri. Yhä vain kiisi. Silloin, viidennellä kierroksella viulu äkkiä vaikeni, välähti ohitanssivan tanssivan Olavin toisessa kädessä, ja iskeytyi samassa silmänräpäyksessä sadoiksi sirpaleiksi pöydän kulmaan. Fiiu, Uusi räsähdyksen keskeltä valittaen, muuan pingottuneena katkennut kieli. Häähuone hätkähti. Väki katsoi pelästyneenä morsiuspariin, mutta he seisoivat rinnakkain perällä. Ikään kuin tuo kaikki olisi kuulunut tanssin loppuaskeliin. Anteeksi, jos tuntui oudolta, virkkoi sulhanen hymyillen. Ymmärrättehän, ettei sillä viululla, jolla minut on vanhaksi mieheksi soitettu, enää koskaan soiteta. Hyvää yötä. Joukosta kuului äänekäs helpotuksen ja ihastuksen hyminä. Sellainen lopputanssi, sellainen sulhanen. Kukaan muu ei sellaista olisi keksinytkään. Väki hymyili, sulhanen hymyili ja moisio nukko hymyili pöydän takaa. Niin sen pitää ollakin. Selkä muille, kaikki sille yhdelle. On minun tyttäreni yhden viulun arvoinen. Morsian yksin seisoi kalpeana niin kuin taasen olisi ollut kesäinen sunnuntai-ilta, ja hän olisi seisonut Lahden rannalla, ja nähnyt kuinka rinnet tietä riensi kiivain askelin mies, jonka kulmilla paloi vihan lieska. Luku 25 päättyy tähän. Laulu tuli punaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 26. Tämä Librivox-äänite on julkista omaisuutta. Morsiuskamari. Morsiuskamarissa pienet lemmettäret leijailivat hilpeinä vallattoman veitikkamaisina. "Hei", huudahti Muuan. "Minä se olen ensimmäinen. Ensimmäinen tervehdys minun. Lentomuisku minun. Entäs minä? Ja minä?" he alkoivat puhua kaikki yhtä aikaa. No, no, kuulkaa nyt hiukan minuakin. Miltä tämä minun onnitteluni kuuluu? Se pitäisi olla hienoa, vai? Tui, tui, visersi pienin kaikista lemmettäristä, joka oli toisten intoillessa pujahtanut salaa morsiusvuoteelle peitteen reunan alle ja kurkisti sieltä veitikkamaisesti valkean lakanan laskoksesta. Tui, tui, Mitenkäs minun luulette heitä onnittelevan. Raasaa villi, huudahtivat toiset puolittain leikillä, puolittain tosissaan, sillä tuo oli jo kaikkienkin mielestä liian rohkeata. Ja he pyrähtivät kuin mehiläisparvi, pienintä vekkulia vallattomuudestaan kurittamaan. Mutta pienin lehahti lentoon ja piilottausi piirongin taakse, toiset jäljessä. Hiljaa huudahti äkkiä joku joukosta. Nyt se taisi vihdoinkin tanssi loppua. Oltiin hetkinen äänettä. Niin loppui. Nyt ne tulevat. Kukin riensi paikalleen, punottavin poskin ja sykkivin sydämin. Viereisestä kamarista kuului läheneviä askeleita. Kaikkien silmät tähtäsivät oveen. Sisään astui mies, jonka silmissä lieskui synkkä tuli. Häntä seurasi kalpea morsian. Tervehyttäjän käsi vaipui alas, hymy jähmettyi silmissä ja onnittelut jäätyivät huulille. Lemmettäret hiipivät väristen seinä ovelle. Mutta mies, jonka silmissä paloi vihan tuli, astui kiivain askelin edestakaisin huoneessa, astui ja purreskeli raivoissaan ylähuultaan. Sitten hän pysähtyi äkkiä perälle pöydän luo ja kiinnitti kalpeaan naiseen läpitunkevan, kuura kylmän katseen. Nainen, joka oli siihen saakka seisonut ajatuksissaan piirongin luona, läheni hitain askelin kylmää miestä. Olavi, sanoi hän äänellä, jossa värähteli tuska ja hellyys. Mitä tämä oikein merkitsee, rakas Olavi? Rakas, kalskahti miehen hampaiden välitse kuin rae puuska ikkunan lasia vasten, ja hänen äänessään värisi itku ja nauru, vihlova iva ja katkeruus. Hän tarttui kiivaasti naisen molempiin olkapäihin. Pysy loitommalla, huusi hän vihasta kiehuen, ja heitti kalpean naisen luotaan niin tuimasti, että hän lensi pari syltä syrjään ja horjahti sivuseinällä olevalle sohvalle. Kalpea nainen jäi hämmästyneenä asentoonsa. Heitto oli tullut niin odottamatta mutta sitten hän nousi ja astui pari askeletta olavia kohti, tyynesti ja päättävästi, pää korkealla koholla ja poskilla punaiset pilkut. Mitä tämä oikein merkitsee, Olavi? Kysyi hän äänellä, jossa yhä vielä väreili hellyys, mutta jonka pohjalla jo läikkyi aalto kirkasta terästä. Olavin veri kuohui kohisten, että syyllinen uskalsi seisoa tuolla lailla pääkoholla, ja katsoa sellaisella ylevyydellä häntä suoraan silmiin. Ja kun hänen katseensa samassa sattui myrtti kruunuun, morsiamen puhtauden tunnusmerkkiin, joka ikään kuin häntä ilkkuakseen näytti sinä hetkenä kasvavan ja kohoavan entistäänkin korkeammaksi, niin hän pelkäsi verensä tyrehtyvän ja tunsi pakottavaa tarvetta syöksyä tuon riettaan teeskentelijän kimppuun ja repiä hänet kappaleiksi. Sitä, Huusi hän miltei mielettömän raivolla ja syöksyi hänen eteensä, että sinä kannat vääriä koristeita, petturi. Ja hän repäsi yhdellä tempasulla myrtti kruunun huntuineen, viskasi sen lattiaan ja survoi sitä yhä rajummin metallisten runkolankojen kohoillessa, kuin uhottelevat käärmeen päät hänen jalkainsa alta. Valehtelija, valehtelija, teko pyhä! Kyllikki ei liikahtanut. Ei äännähtänyt. Hän vain katsoi kauhistuneena. Punaiset pilkut poskilla yhä laajenivat. Kruunusta oli vain metallilankoja ja myrtin sirpaleita jäljellä. Olavi potkasi vielä viimeksi hunnun syrjään. Sitten hän suoristausi ja katsoi kyllikkiin hurjasti. Niin kuin mies, joka on kukistanut yhden vihollisensa ja nyt silmää toiseen. Tahtoisitko nyt viimeinkin sanoa? Mitä tämä kaikki merkitsee, virkkoi Kyllikki. Yhä tyynesti, mutta niin muuttuneella äänellä, että hän pelästyi sitä itsekin. Kyllä, lavita. jos minulla olisi revolverini, niin vastaisin silmänräpäyksessä niin, että et enää ikänä kyselisi. Kyllikistä tuntui, niin kuin kaikki veri olisi painut hänen suonistaan ja sen sijaan virrannut kylmä viima, huutava hätä ja neuvottomuus. Häntä oli häväisty, hänen kruununsa ja morsian onnensa oli lattiaan polettu. Jäljellä oli vain mies, joka raivosi ja uhkasi. Hän tarkasti Olavia pitkään, ikään kuin yhdellä silmäyksellä käsittääkseen, mistä metallista hän oikeastaan oli tehty. Ja hän tunsi vaistomaisesti seisovansa jonkun suuren ja hirmuisen edessä, josta koko heidän tulevaisuutensa riippui. Yhdestä ainoasta sanasta ja liikkeestä, mihin hän nyt ensiksi ryhtyisi. Hän muisti häkkiä jotakin, ja veri syöksyi humisten hänen päähänsä. Uskaltaisiko tuo mies? Onko hänen vihansa suurempi kuin rakkautensa? Hän teki nopeasti päätöksensä. Nyt taikka ei koskaan, muuten on kaikki hukassa. Astui piirongin luo ja avasi alimman laatikon etsi kiireisesti jotakin, ja kun ei löytänyt, niin työnsi laatikon kiinni. Avasi sitten toisen, kohosi hetken päästä ylös, ja astui tyynein, päättävin askelin olavin eteen pöydän luo, vaikka sydän löi niin, että jyskytti. Pöydälle laskeutui vanhanaikuinen, kookas revolveri, jonka tumman kiiltävä piippu välkkyi kynttiläin valossa. Siinä on se, jota kaipaat, Luotaja on täysi panos. Minä odotan vastausta. Hän sanoi sen harvaan, ponnistaen kaikki voimansa ettei jääni pettäisi. Astui pari askeletta taaksepäin ja jäi odottamaan. Kasvoltaan lumivalkeana, värähtämätön katse olaviin tähdättynä ja hengitys miltei lakanneena. Ratkaiseva silmän räpäys oli tullut. Se tuntui kyllikistä pitkältä kuin iän kaikkisuus. Ja hän olisi kaatunut, ellei olisi tuntenut itseään jäykäksi kuin jääpuikko. Olavi seisoi liikkumattomana, tuijottaen häneen kuin kummitukseen. Hän oli nähnyt hänet kerran ennenkin samanlaisena, yhtä kalpeana ja päättäväisenä. Silloin vanhan moision edessä. Ja tuo vertaus iski häneen kuin ahdistava tuska, ja revolveripöydällä oli niin kuin vaatteet joita kyllikki taasen alkoi riisua. Mitä sinä oikein tarkoitat? Tahdotko tehdä minut hulluksi? Huusi hän tukehtuneella äänellä, repien molemmin käsin epätoivoisena tukkaansa ja syöksähtäen rajusti ovelle päin. Kyllikki tunsi veren ja lämmön palaavan tyrskyten ruumiiseensa. Olavi astui pari kertaa perän ja oven väliä ja riensi sitten kuin tuulispää kyllikin eteen. Hänen verensä oli päässyt salapauksestaan ja hän tunsi taas sen kohoavansa tuomari istuimelleen. Sinä vielä uhmaat, salapetturi, uusi hän vihasta kalpeana ja jalkaansa lattiaan polkaisten. Tiedätkö mikä sinä olet, valehtelija ja valapatto? Ja mitä sinä olet tehnyt? Sinä olet pettänyt minut. Sinä olet turmellut minun hääiltani. Sinä olet hävittänyt minun onneni ja tulevaisuuteni. Sinä olet häväissyt minut koko maailman edessä. Sinä et ole puhdas, vaan sinä... Ilma loppui hänen keuhkoistaan, ja hän veti sitä kiihkeästi, jatkaen särkyneellä äänellä. Ja nyt on tilin hetki tullut. Tunnetko sinä erään miehen, elukan, jolla oli tänä iltana punainen nauha kaulassa, ja paksut hopeaperät liivin päällä? Valehtelen nytkin, jos uskallat. Tunnen. Hyvinkin. Tietysti, kuinkas muuten? Hän nauroi kamalaa, hermostunutta naurua. Ja tuo elukka tuli minun hääiltanani minun eteeni ja sanoi. Hän keskeytti lauseensa. Hän tahtoi häntä kiduttaa. Mitä hän sanoi? Kysyi kyllikki, henkeään pidättäen. Sitä, minkä sinä itsekin tiedät, että sinä olet ollut hänen vaimonsa, vaikka vihkimättä, ja olavinakin tyydytyksekseen, Kuinka tuo lause iski kyllikkiin kuin vasama, niin kuin tarkoitus olikin. Kyllikki tunsi, joka luus holmunsa vapisevan. Hän tunsi vihaavansa olavia, koko tuota sukua, joista yksi kantoi väärää todistusta ja toinen raivosi, jotka puhuivat heidän hääillastaan ja heidän onnestaan ja vaativat puhtautta, muilta vaan ei itseltään. Hän tunsi, että heidän täytyi nyt iskeä yhteen ja repiä toisiaan, pelkäämättä ja armahtamatta, murskata kaikki, jos mieli mitään rakentaa. Entäs sitten? kysyi hän kylmän kirkkaalla äänellä, pääkoholla. E Entäs sitten? huusi Olavi raivostuneena. Niin, sehän on vain yksi ainoa, vai onko ilmoitettu useampia? Yksi ainoa. Herra Jumala, minä tapan sinut. Nyt, tällä hetkellä. Tapa. Ja hän kiinnitti Olaviin uhmaavan katseen ja jatkoi kylmällä, varmalla äänellä. Kuinka monta vihkimätöntä vaimoa sinulla itselläsi on ollut? Olavi mörähti, niin kuin häntä olisi pistetty puukolla rintaan. Sitten hän iski raivoissaan molemmilla nyrkeillään päähänsä, että jysähti. Kääntyi poispäin ja alkoi karata hurjasti edestakaisin, tukkansa repien ja raivoten. Minä tapan sinut ja minä tapan itseni. Tapan, tapan, tapan. Hetkisen riehuttuaan hän heittäytyi sohvalle, repäsi takkinsa auki niin, että napit sinkoilivat irti, tarttui valkoiseen rusettiinsa, tempasi sen poikki ja viskasi lattialle huutaen tuskissaan. Miksi minun pitää tätä helvettiä kärsiä? Ei kellään ole näin kurjaa häiltaa, ei kukaan ole näin onneton. Kyllikki seisoi yhä paikoillaan, antaen Olavin raivota ja tuskistella, ja tuntien niin kuin se pohja, jolla hän itse seisoi, olisi yhä varmistunut. Vihdoin hän meni hiljaa Olavin eteen sohvan luo. Pitääkö minun vihata ja halveksia, vai rakastaa sinua, sanoi hän tyynellä äänellä. Sinä kuuntelet juopuneen miehen valeita sen sijaan, että kysyisit siltä ainoalta, johon voit ehdottomasti luottaa, tai edes olisit antanut selityksen, kun sitä pyysin. Minä en ihmettele, että tuo mies teki niin kuin teki, ja antoi sinun hääiltanasi maistaa pisaran sitä samaa myrkkyä, mitä epäilemättä olet itse monelle muulle valmistanut. Mitä häneen tulee, niin hän on tavallaan nuoruuden toverini. Erään mahtavan talon poika ja minä olen ollut pienestä pitäen, kuin hänelle luvattu. Ja hän, puolikymmentä vuotta minua vanhempi, kohteli minua lapsempana kuin morsiantaan, jopa yritti joskus hyväilemäänkin, kun olin niin lapsi, etten ymmärtänyt edes suuttua. Mutta siinä onkin kaikki, vaikka tuo raukka on jo juovuspäissään niin ja harmissaan koettanut uskotella sinulle jotakin muuta. Onko se totta, kyllikki? Huudahti Olavi ponnahtaen sohvalta ylös. On. Kyllä minä olen puhdas, mutta sinä. Oletko sinä oikeutettu puhdasta vaatimaan? Olenko minä oikeu... Kuohahti Olavi, mutta lause jäi kesken ja hän vaipuu takaisin sohvalle, tarttui molemmin käsin päähänsä ja ummisti silmänsä kuin pahaa näkyä torjuen. Sinulle olisi ollut oikein, jatkoi kyllikki, jos asia olisi ollut niin kuin luulit, niin olisi pitänyt olla. Ja sinä tiesit sen itse, siksi sinä raivosit ja uhkasit tappaa. Hän oli hetken vaiti, katsellen sohvalla voihkivaa Olavia. Niin, puhdasta. Se on oikein, että pidätte siitä vaatimuksesta kiinni. Mutta oletko sinä kertaakaan tänä iltana ajatellut, mitä minä saan? Minä, joka olen puhdas. Älä kiduta minua. Valitti Olavi käsiään väännellen. Kyllä minä sen ymmärrän, ja kyllä minä olen sinuakin ajatellut. Oi, oi. Niin oletkin. Joskus. Siitä oli sinun kirjeessäsi, pari sanaa vain, mutta syvästi. Minä ymmärsin sen anteeksi pyynnöksi, ja voin ottaa kaiken vastaan semmoisenaan, sillä minä ajattelin silloin enemmän muita kuin itseäni. Mutta tänä iltana. Voi Jumala tätä kurjuutta, kaikki on mennyttä, vaikeroi Olavi itkun sekaisen hermostuneella äänellä ja alkaen taas sen tukkansa repiä. Tätä iltaa, tätä iltaa, joka on ollut minun kauniin unelmani, jota minä olen odottanut kuin suurta sovintopäivää. Kaikki on sirpaleina, kruunut ja hunnut, toiveet ja unelmat, minun hääyöni, minun hääyöni sitä ei minulle annettukaan. Hän heittäytyi tuskissaan sohvan päänojan yli suulleen ja ratkesi raivoisiin nyyhkytyksiin. Sinun häyösi, sanoi kyllikki värähtelevällä äänellä. Eikö sinulla jo ole ollut häyösi? Mutta minun häyöni. Hänen äänensä petti. Sitä ei ole ollut, eikä sitä tule koskaan. Hän pyrskähti rajuun, epätoivoiseen itkuun, lysähtäen sohvan toiseen nurkkaan ja väristen koko ruumiiltaan. Ja morsiuskamarin täytti itku ja valitus, nyyhkytykset ja huokaukset ja onnettomuuden tunto niin syvä, että olisi luullut seinien puhkeavan niiden jännityksestä. Kyllikin itku paisui toisinaan korvia vihlovaksi valitukseksi, ja Olavi väänteli ja vieriskeli tuskissaan kuin avuton lapsi. Hän säpsähti, kuin unesta havahtuen tuntiessaan kierneensä tietämättään aivan kyllikin viereen. Ja hän vierähti lattialla hänen eteensä, kiertäen kätensä hänen polviensa ympärille ja painaen päänsä hänen syliinsä. Tapan minut, huusi hän epätoivoissaan. Anna ensin anteeksi ja tapas sitten. Kun kyllikki tunsi hänen käsivartensa jalkojensa ympärillä. Niin hän lakkasi värisemästä ja tunsi itkunsa ja tuskansa tyrehtyvän siihen puristukseen. Mikset sinä vastaa, huusi Olavi. Ellet voi antaa anteeksi, niin tapa edes. Tai minä tapan itse itseni. Mutta Kyllikki ei puhunut mitään. Hän ainoastaan kumartui eteenpäin ja pujotti kätensä hiljaa Olavin käsivarsien alle, alkaen vetää häntä ylöspäin. Voimakkaasti ja hellittämättä kunnes sai Olavin puolikoholle, jolloin puristi hänet lujasti itseään vasten. Lämmin aalto huuhtasi Olavin rintaa ja hän kiersi käsivartensa kyllikin ympärille, niin kuin kiitollinen lapsi kietoo kätensä äidin kaulan ympäri. Purista minut nyt kuoliaaksi, niin minä olen saanut ne molemmat, mitkä pyysin. Mutta kyllikki ei sanonut sanaakaan, ainoastaan puristi, ja he lepäsivät siten pitkän aikaa, niin kuin kiivaasta itkusta väsyneet lapset. Olavi, sanoi kyllikki vihdoin, hellittäen puristuksestaan. Kun sinä pyysit minua omaksesi, niin sanoit, että et pyydä minua kanssasi onnea jakamaan, vaan kärsimään ja ponnistelemaan. Se oli silloin, valitti Olavi, mutta silloin minä kuitenkin toivoin onnea vaan se tarkoitti juuri tätä iltaa. Tämä on meidän ensimmäinen kärsimyksemme, johon kaikki särkyi. Kaikki. Kaikki. Ei kaikki. Ainoastaan häyämme onni. Kaikki muu on jäljellä. Ei, ei. Älä koeta pettää itseäsi ja minua. Ja mitä minä itsestäni? Minä olen osani ansainnut, mutta sinä, jonka täytyy ei sanaakaan siitä enää, Olavi, keskeytti kyllikki. Ei nyt, eikä vasta. Minä olen sen jo unohtanut. Kaikkiko? Kaikki. Sinun tähtesi kaikki, Olavi, sanoi hän lämpimästi. Ei ihminen saa aina kaikkea, mitä toivoo. Ja jos me emme voineet olla hääyönämme sulhanen ja morsian, niin voimme olla ainakin tovereita. Onnettomuustovereita, huokasi Olavi raskaasti, ja he puristautuivat yhteen niin kuin kaksi orpoa, rikkirevittyä sielua, jotka voivat turvautua ainoastaan toisiinsa. Olavi, kuiskasi kyllikki hetkisen päästä. Meidän täytyy mennä Jolevolle. Sinä olet niin väsynyt. Heidän katseensa lennähtivät yhtä aikaa valkoiseen morsiusvuoteeseen ja sitten säikähtyneenä toisiinsa ja he lukivat toistinsa silmistä kuin kirjasta, mitä kummankin sielussa sinä silmänräpäyksenä liikkui. Emmekö voi levätä tätä lyhyttä aamuhetkeä tällä sohvalla? kysyi Kyllikki väräjävin äänin. Olavi tarttui hänen käteensä ja painoi sen sanaakaan sanamatta huulilleen. Kun Kyllikki nousi mennäkseen tyynyjä ottamaan, sattui hänen katseensa pöytään. Hän meni sen eteen ja otti Olavilta salassa jotakin meni sitten piirongin luo ja sulki avoimen laatikon. Olavin kiitollinen katse saattoi häntä vuoteen luo. Mutta kun hän otti esiin kaksi valkean hohtavaa tyynyä, joiden pitseihin onnellinen morsian oli niitä kuntoon laitellessaan painanut sykkivin sydämin kaihon ja riemun suudelmia, ja niiden rypytettyihin nauhoihin kuumien huulten salaisia tervehdyksiä, niin hänen hartiansa alkoivat värähdellä, ja hän jäi selin paikoilleen, puuhaten kiihkeästi nauhaen kerran, ikään kuin jotain olisi epäkunnossa. Olavin silmäluomet alkoivat räpähdellä, ja niiden väliin tulvahtivat kuumat vedet. Hän nousi ja hiipi varpasillaan kyllikin taakse. Kyllikki, sanoi hän rukoilevalla äänellä, kääntäen hänet hartioista hiljaa puoleensa. Kaikkiko? Kaikki, vastasi kyllikki kyyneltä läpi säteilevin silmin, kietoen kätensä Olavin kaulaan. Anna minulle anteeksi lapsellisuuteni. Ja Olavi sulki, kuumain kyynelten yhä tipahdellessa, hänet kiitollisena ja riemullisena syliinsä. Älä sammuta vielä tulia, Olavi. Annetaan niiden palaa koko yö, pyysi kyllikki, joka lepäsi jo sohvalla. Olavi nyökäytti päätään ja laskeutui henkin sohvalle, jalat sen jatkoksi asetetulle tuolille ojennettuina, ja päätään kyllikin syliin nojaten. Anna minulle kätesi, pyysi hän ojentaen toisen kätensä päänsä yli kyllikkiä kohti. Kaksi himmeästi sädehtivää silmäparia alkoi kuiskailla toisilleen kuin kaksi yksinäistä tähteä puolipimäällä syystaivaalla, maan huokaillessa öisen hämärän peitossa. Luku 26 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Osa 4. Luku 27. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Unissa kävijä. Hän oli unissa käviä, vaikkei hän uskaltanut sitä itselleenkään tunnustaa. Sillä unissa käynnissä on jotain salaperäistä ja kammottavaa, Levoton sielu nousee ja lähtee omille retkilleen. Ruumi seuraa mukana, mutta tajutonna. Silmät ovat avoinna, mutta näkevät ainoastaan sen verran, kuin omia teitään hiiviskeleva henki tahtoo niiden kautta kurkistaa. Se kiipee katoille kuin orava. Se kulkee kapeilla harjalaudoilla huimaavassa korkeudessa. Se avaa ikkunoita ja istuu niiden kaltaalla kuilujen päällä. Se pitelee teräaseita kuin lapset lastuja leluinaan. Ja syrjäinen, joka havahtuu ja sellaista näkee, kavahtaa koko olennossaan, sillä hän ymmärtää, että se on sielu, joka hiipii öisillä retkillään. Olavi oli käynyt unissaan jo pitemmän aikaa, lähes siitä pitäen, kun kyllikki hänen toverikseen liittyi. Häyö oli unohdettu. Siihen ei kajottu koskaan viittauksellakaan he olivat koettaneet sulautua toisiinsa kaiken sen kauniin ja syvän pohjalla, jolla kummankin olemuksessa oli niin vankat juuret, ja kaiken sen eteenpäin pyrkivän ja rynnistävän pohjalla, joka aukoi heidän tulevaisuuden sarkojaan ja viemäreitään. Olavi oli vaimostaan ylpeä, sillä hän liikkui kuin kesäinen sunnuntai heidän uuden mökkinsä palkeilla, tyynenä ja kirkassilmäisenä, angervan tai katajan tuoksu aina ympärillään ja hän tunsi kiitollisuutta, kunnioitusta ja rakkautta häntä kohtaan, että hän oli niin hellä ja uskollinen toveri. Mutta sitten tuli unissa käynti, hiljaa, hiipien kuin yölintu. Hän oli kulkenut jo pitkät ajat siitä itse mitään tietämättä, eikä hän tahtonut sitä vieläkään uskoa, vaikka oli jo muutamia kertoja ollut vähällä havahtua täyteen selvyyteen. Ja hän oli iloinen, että ei ainakaan kyllikki mitään epäillyt koska ei ollut mitään virkkanut. Sillä hän ei pelännyt mitään niin kuin sitä hetkeä, jolloin vaimonsa havahtuisi ja virkkoisi väräjävin äänin. Eikö minun käsivarteni ole kyllin lämmin sinua luonani pidättääkseen? Ja eikö minun henkeni ole kyllin joustava sinun sieluasi siis syliinsä sulkeakseen? Aivan viime aikoina hän oli tuntenut itsensä levottomaksi pelkästä tuon mahdollisuuden pelosta. Ja hän pureutui vastapainoksi työhön, raataen kuin hurja ison suon rantamaa mökkinsä ympäriltä, eikä puuhaillut ainoastaan omalla suoosallaan, vaan juoksi ja hääri koko laajalla suolakeudella. Siitä paisui lopulta suuremmoinen, koko kyläkuntaa koskeva kuivaus- ja raivaussuunnitelma. Siitä huolimatta hän yhä unissaan käveli. Oli muuan noita hiljaisia hämyhetkiä, jolloin Olavi oli juuri palannut työmaaltaan ja mökin seinähirret kuiskailivat ja odottivat. Kyllikki hiipi hiljaa kuin hämärä hänen luokseen, pujottautuen hänen avautuvaan syliinsä, kysellen katseillaan hänen kuulumisiaan ja kertoillen omia mielialojaan. Olavi hymyili, mutta hän ei etsinyt kyllikin silmien sisintä, eikä hetkisen päästä enää edes häntä katsellut, vaan tähysti kauvas eteensä, ikään kuin yhä vielä päivisiä työmaitaan katsellen. Kului hetkinen. Olavin toinen käsi kohosi kuin uneksien ja irrotti kyllikin hiussykeröstä luuneulan, päästäen hänen pitkän tukkansa vapaaksi alas. Ja hän silitteli hänen silkkihienoja hiuksiaan, yhä hymyillen ja etäisyyteen katsellen. Kiersi niiden latvat hyväillen kätensä ympäri ja puristi käden hiuksineen hänen vyötäisilleen. Oma tyttö, kuiskasi hän katsahtaen kyllikkiin kuin harson läpi ja etsien hänen huuliaan ja kyllikki tunsi kesken suutelon, kuinka Olavin hiuksia hyväilevä käsi värisi hänen vyötäröllään. Hän katsahti liikutettuna Olavin silmiin, mutta hämmästyi nähdessään niiden oudon ilmeen. Niin kuin ne olisivat harhailleet jossain kaukana. Ja se hämärä, aavistuksen tapainen levottomuus, joka oli jo pitemmän aikaa häntä ahdistanut, syöksähti nyt kuin suuri hätä hänen sieluunsa. Ja kuta kauvemmin hän katsoi, sitä suuremmaksi hänen hätänsä kasvoi, kunnes hänet äkkiä valtasi kamala tunne. Niin kuin se, joka silmien kautta katseli, olisi painut pois ja jäljelle jäänyt ainoastaan syleilyyn jäykistynyt sieluton ruumis. Hän alkoi väristä kauttaaltaan, tuntien valahtavansa kylmäksi kuin jää. Ja hän ristäytyi äkkiä irti, vaipuen hervotonna pienelle puusohvalle. Olavi seisoi paikkaansa kivettyneenä voimatta jäsentäkään liikauttaa. Heidän välillään oli yhdessä silmänräpäyksessä tapahtunut jotain kauheata, johon ei kumpainenkaan uskaltanut kajota, mutta joka kuvastui sanattomana selvyytenä heidän katseissaan. Niin kuin heidän allaan olisi äkkiä auvennut syvä meri, paljastaen sinervän vaippansa alta mutaisen pohjan levämetsän ja sen oudot asukkaat kurottavine tuntosarvilleen ja suurine kummitussilmineen. Se lamasi voiman ja hyyti veren. Ja ikään kuin tätä näkyä torjuen, nuori vaimo vihdoin kätki kasvonsa käsiinsä, nyyhkyttäen ja väristen. Sinun sielusi, sinun sielusi, Olavi, vaikeroi hän kuin pieni lapsi. Olavi seisoi kuin unen ja valvonnan rajalla, mutta nähdessään toisen värisevän ja nyyhkyttävän, hän ikään kuin havahtui, koettaen irtautua tuosta kauhun lumouksesta. Kyllikki, pyysi hän rukoillen. Kyllikki katsahti häneen nyyhkytystensä keskeltä kuin outoon, josta ei tiedä mikä hän on. Kyllikki rukka, sanoi Olavi tukehtuneella äänellä, istuutuen sohvan toiseen päähän. Mutta hän pelästyi omaa ääntään, eikä saanut sanaakaan enempää esiin. Niin kuin hän olisi ollut aave, joka ei uskaltanut puhua tuon toisen kanssa, joka oli ihminen kun kyllikki näki hänen sanattoman tuskansa, niin hänen oma onnettomuutensa rynnisti epätoivon voimalla esiin. Minä tiesin, että kärsimystä oli tuleva, puhui hän vavahtelevalla äänellä, sillä sinun sydämesi kammioissa oli asunut niin moni, että minä voinut toivoakkaan saavani siellä aluksi kuin pienen nurkkakamarin osalleni. Mutta minä rakastin sinua niin palavasti ja tunsin itsessäni niin suuria voimia, että luulin voimani vallottaa vähitellen kamarin toisensa perään, kunnes minulla olisi koko talon avaimet hallussani. Vaan minä en voinutkaan. Hän ratkesi jälleen nyyhkytyksiin. Olavi tunsi pakottavaa tarvetta puhua, mutta hänen sydämensä oli kuin sulettu kammio. Se on niin kauheata, kun minä sen nyt kokonaisuudessaan ymmärrän ja näin voimattomuuteni, valitti taasen kyllikki sinä olet yhä vieläkin kulkija, ja minä olen heikko, ja sinä karkaat minun luotani, niiden luo, jotka sinua odottavat. Voi Jumala, vaikeroi olavituskissaan. älä puhu semmoista. Tiedäthän sinä, etten minä tahdo olla kenenkään muun kuin sinun, sinun ainoan luonasi. Mutta sinä menet kuitenkin, tahtomattasi, ja ne tulivat hymyillen sinua vastaan. Minä olen yksin, vaan heitä on monta. Ja he voittavat minut, sillä minä en voi antaa enemmän kuin yksi voi. Mutta he kuiskailevat sinulle lakkaamatta siitä, mitä nainen voi vaan kerran elämässään antaa, kukin omalla tavallaan. Kyllikki katkaisi Olavi hänen kiihtyneen puheensa, katsoen häntä rukoilevasti silmiin. Mutta kyllikki jatkoi, kuin jäitään purkava puro. Ja he kostavat minulle sen, että minä tahdoin sinut yksinäni omistaa ja kun sinä lepäät minun sylissäni, niin ne tulevat hymyillen ja kuiskaillen ja pujottavat käsivartensa väliin ja ojentavat huulensa ja Kyllikki, huusi Olavi, tarttuen kuin hukkuva hänen käteensä. Ja sinä hetkenä sinä syleiletkin heitä ja suutelet heidän huuliaan, päätti Kyllikki epätoivon kiihkeydellä, vääntäen käteensä kiivaasti irti ja ratketen itkuun. Olavi istui tyrmistyneenä. Nyt se oli sanottu. Se, joka hiipi kuin kirous hänen kintereillään ja levisi kuin näkymätön myrkky kaikkialle, kyllikin onnettomuuden tunto kasvoi kuin vierivä lumipallo. Millaista petoselämää he olivat eläneet, luulotelleet ja toivoneet, vaikka alaston toivottomuus ammotti kaikkialta. Kun minulla olisi edes se, jota minä olen jo toista vuotta ikävöinyt ja odottanut, niin minä olisin osaani tyytyväinen, sillä sitä ei kukaan voisi minulta riistää. Ei mikään voima maailmassa. Mutta, ja nyt minä ymmärrän syyn, minulla ei ole enää koskaan mitään toivoa. Hän rupesi ääneensä valittamaan, niin kuin veitsen terä olisi viiltänyt Olavin sydämeen, arkaan, kivusta värisevään kohtaan. Hän oli koettanut lohduttaa vaimoaan, vaikka hänen omaa mieltään oli jo pitemmän aikaa painannut epätoivon kylmä jää. Kenenkä muun kuin hänen voisi olla syy? Nyt sen ymmärsi tuo toinenkin. Hän tunsi jähmettyvänsä kiveksi, tuskansa painon alla, ja jäi sanaa sanomatta synkästi eteensä tuijottamaan. Kun kyllikin mielenopeus hetkisen päästä hiukan vaimentui, niin häntä lähes kammotti ympärillään vallitseva hiljaisuus, jonka hän nyt äkkiä huomasi. Hän kääntyi nopeasti olaviin ja näki hänen hämärän varjostamat kasvonsa niin surun murtamina että hän pelästyi ja tunsi syvää katumuksen tunnetta. Olavi, Olavi rakas, sanoi hän tarttuen hänen käteensä. Mitä minä olenkaan tehnyt? En minä sinua moittia tahtonut. Syyhän voi olla yhtä hyvin minun. Ja aivan varmaan onkin. Enemmän minun kuin sinun. Mutta Olavi oli kuin kivättynyt. Ainoastaan voimakkaat puistatukset kulkivat hänen lävitsensä. Kun kyllikki näki hänet sellaisena, niin hänen oma surunsa hiukan hiukeni, ja hänet valtasi ääretön mielipahan ja hellyyden puuska. Älä ole niin surullinen, Olavi, hän sanoi sellaisella lämmöllä, kuin hänen täytyisi sovittaa suuri rikos. Kuinka minä olinkaan sellainen, niin ajattelematon ja tuhma, niin heikko ja itsekäs. Ei, sanoi Olavi, sinä olit se niin kuin sinun pitääkin olla, minun omatuntoni, muuten sinä et oikea toveri olisikaan. Älä sano niin, Olavi, sillä juuri sen minä unohdin. Ne kaksi sanaa, joille kaikki perustuu. Kärsiä ja ponnistella. Yhdessä. vultko sinä, Olavi, yhdessä? Hän pujottautui hiljaa hänen syliinsä ja kietui käsivartinsa hänen ympärilleen. Ymmärrätän sinä, puhui hän kuohuvalla äänellä. Se tuli siitä, kun minä sinua niin rakastan. Minä tahdon sinut kokonaan, minä en päästä sinua irti, en, en, vaan pakotan sinun katsomaan silmiini. Ja minä ajan ne pois, jotka tahtovat tulla meidän väliimme. Sillä minä olen taas vahva. Ja sinä olet ainoastaan minun. Kuuletko sinä, Olavi, minun, minun? Mutta miksi sinä olet tuollainen? Puhu minulle jotain. Ja tuo suuri lämpö leimusi, kuin valtava nuotio, Olavin ympärillä, niin että hän tunsi jäykistyneiden jäseniensä jälleen sulavan, ja sydänalansa lämpenevän. Kuinka hyvä sinä oletkaan, kyllikki, hän sanoi kimaltelevin silmin. Sinä olet minulle kaikki kaikessa. Ilman sinua minä hukun. Kumpa minä vaan tietäisin yhden asian. Minkä? Sano se, Olavi. Että et sinä halveksisi minua, vaan luottaisit minuun. Siihen, että minä tahdon olla ainoastaan sinun. Luotanhan minä, puhui kyllikki. Minähän tiedän, että me tarkoitamme samaa, mutta meillä on vihollisia, jotka meitä vainoavat. Vaan me voitamme ne, aivan varmaan. Ja sinä otat minut kokonaan. Niin kuin silloin sinä kesäiltana, kun sinä kohisevasta läksit. Ja minä saan sinut kokonaan. Ja kuuletko Olavi, silloin minä saan senkin. Sen, jota ilman minä en voi elää. Mökin seinähirret huokasivat syvään. Sen sinä oikein sanoit, siitä se riippuu, Kirsi ja Sammal. mene kyllä tunnemme. Luku 27 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 28. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Elämän lankoja. Kirkkalassa 7. päivänä toukokuuta 1899. Sinä ainoa. Älä suutu, että minä sinulle kirjoitan. Kuinka sinä voisitkaan suuttua, että minä tulen sinun luoksesi, sinä joka olet niin hyvä. En minä olisi tahtonut, mutta minun täytyy, sillä minulla on niin paljon sulle kerrottavaa. Nyt on kevät, niin kuin silloinkin, ja silloin minuun tulee aina semmoinen kaiho, että minun täytyy lähteä sinua etsimään ja saada puhua sinun kanssasi. Sitten minä taas voin odottaa seuraavaan kevääseen. Kyllä kai sinä olet tuntenut, että minä olen käynyt sinun luonasi. Nyt minä tulen tällä tavalla, kun minä sain kuulla sinun osoitteesi. Muistatko sinä sitä tarinaa, jonka minä silloin kerroin? Siitä tytöstä ja pojasta ja merkistä? Ja mitä minä silloin pyysin ja sain? Minä olen nyt myöhemmin ajatellut, että jäiköhän sinun mieleesi silloin joku väärinkäsitys, kun sinä tulit niin miettiväksi ja totiseksi. Sellainen, että minä ollutkaan itsestäni oikein varma, vaan epäilin ja hätäilin, etten olisikaan aina sinun omasi, niin kuin tahdoin. Mutta ei se niin ollut, rakas Olavi. Kyllä minä jo silloinkin itseni tiesin, vaikka minä tietänyt sitä niin syvästi kuin nyt. Voi kuinka se on syvää ja lujaa. Minä olen lukenut erään runon, Kyllähän sinä sen tunnet, ja siinä on yksi lause, joka sanoo kaikki. Se hetken on työ, kun salma lyö, mutta iäksi jäljen se puuhun syö. Niin se on. Siihen ei ole mitään lisättävää. Se on kuin Jumalan sormella kirjoitettu. Ja niin sen täytyykin olla, muutoinhan ei rakkaus mitään olisikaan. Mutta ei sitä kaikki ymmärrä, eikä puoletkaan. Ihmiset ovat niin kummallisia. Ne ihmettelevät ja kyselevät kaikenlaista. Esimerkiksi sitä, kuinka minä olen näin yksin, aina vain yksin. Vaan eivät hän he voi ymmärtää, että minä olekaan yksin, en ensinkään yksin. Vaikka, oi Olavi, jos sinä tietäisit, mitä minä olen näinä vuosina tuntenut ja kokenut, uskallankohan minä sitä kertoakaan? Kyllä minun täytyy, koska minä sitä varten tulinkin, että kaikki kertoisin, ja minun sitten olisi helpompi. Minä olen ikävöinyt sinua niin kauheasti, enkä minä ymmärrä, kuinka minä olen jaksanut tähän saakka elää. Olavi, Olavi, älä katso sillä lailla. Minä vaan kuiskaan sen hiljaa sinun korvaasi. Minua ovat pahat ajatukset vaivanneet. Niin kuin joku olisi aina kulkenut minun takanani ja kuiskuttanut. Katsoppas, tuossa on veitsi, se on ystäväsi. Ota ja paina, ja se tuntuu rinnassasi niin kuin iltatuuli kuumilla kasvoilla. Etkö huomaa, joki on tulvillaan. Kaivon ohi minä tuskin uskalsin kulkea, sillä se katsoi niin kummallisesti kuin kutsuen. Ja aivan varmaan minä olisin hukkunut, ellet sinä olisi minua pelastanut. Kun minä muistin, miltä sinusta tuntuisi sellaista kuullessasi, silloin minä näin sinut ilmielävänä edessäni. Sinä katsoit minuun nuhdellen, katsoit etkä mitään puhunut. Ja silloin minä häpesin, että minä olin niin eksymäisilläni, että olisin voinut sinulle surua tuottaa. Ja sinä nyökäytit minulle päätäsi ja annoit anteeksi ja olit jälleen hyvä. Sitten minä toivoin, että tapahtuisi joku ihme, joka toisi sinut jälleen minun luokseni. Minä toivoin, että sinua kohtaisi tapaturma ja että minä sitten pelastaisin sinut omalla hengelläni, että käärme purisi sinua Purevathan ne usein ihmisiä. Siinä tulisit yöllä tukkilaisten kanssa, ja jo aamulla kuuluisi kylän läpi huuto. Voi voi, käärme on purrut, kosken laskiaa. Se makaa jo aivan tajutonna. Minä riennän muiden kanssa paikalle, ja laskeudun sanaa sanomatta sinun viereesi, ja painan huuleni myrkkyhaavaan. Ja imen. Ja minä tunnen kuinka myrkky kulkee sinun veresi kanssa minun suoniini, niin kuin suuri onni, jota minä olen kauan odottanut. Minun pääni käypi yhä raskaammaksi ja painuu sitten hiljalleen nurmelle viereesi. Mutta sinä jäät eloon ja ymmärrät, että minä olin sinulle uskollinen kuolemaan saakka. Tätä minä odotin joka kevät. Sitten minä toivoin, että sinä sairastuisit. Olisit kauan, hyvin kauan sairaana. Ja veresi olisi niin vähentynyt ja heikentynyt, että se enää vaan hiljaa tykähtelisi. Itse jo makaisit horroksissa. Kun nyt olisi joku, sanovat lääkärit, joka antaisi ottaa vähän vertaan häneen, niin hän jäisi eloon, sillä tauti on jo voitettu. Ei ole ketään, kaikki ovat vieraita. Silloin minä saan kuulla asiasta, ja juoksen joutuin sairaushuoneelle. Lääkärit heti toimeen, sillä on kiire. Minun valtasuoneni avataan, ja siitä viedään putki sinun suoneesi, ja se vaikuttaa heti. Sinä jo liikutat kättäsi. Vaikka olet vielä horroksissa. Vielä vähän, sanovat lääkärit. Kyllä sitä voi vielä ottaa, koska tyttö vain hymyilee. He eivät tiedä, kuinka heikko minä olen. Ja kun sinä havahdut, makaan minä kylmänä ja kalpeana, mutta hymyiden kuin morsian, ja sinä annat minulle morsiussuudelman, sillä minä olen nyt sinun verimorsiamesi ja iän kaikkisesti sinuun yhdistetty ja elän aina sinussa. Mutta se kaikki oli vain unta käärme ei purrut, etkä sinä sairastunut. Ja sitten minä en edes tietänyt, mihin sinä hävisit. Silloin minä toivoin itselleni kuolemaa, sillä minä olin niin heikko. Ja odotin sitä päivästä päivään ja viikosta viikkoon. Ja kirjoitin jo sinulle jäähyväiskirjeeni. Mutta kuolema ei tullut. Minun täytyi vaan elää. Minä olen ollut niin sairas, Olavi, minun sydämeni. Minä luultavasti olen liiaksi tunteellinen. Sillä minua sanottiin jo lapsena uneksiaksi, ja minua on nyt isompanakin moitittu. Mutta kuinka minä voisin unohtaa sinut ja ne hetket, jotka ovat minulle niin kuin koko elämäni rippiä ehtoollinen? Kuinka minä unohtaisin ne illat, jolloin istuin lattialla ja pidin sinun jalkojasi sylissäni ja sain katsella sinua silmiin? Sinun jaloistasi tuli minuun lämpöä, ja sinun vertasi virtasi minuun. Voi rakas Olavi! Minä tunnen sen vielä nytkin ja värisen. Anna minulle anteeksi Olavi, että minä olen tällainen. Minun onkin nyt taas parempi, kun minä olen saanut puhua sinun kanssasi ja antaa sinulle tiedon minun rakkauteni uskollisuudesta ja minun kiitollisuudestani siitä, mitä sinä minulle annoit niinä lyhyinä hetkinä. Minä itse vaan olin silloin niin lapsellinen ja köyhä. Nyt myöhemmin minäkin olisin voinut antaa sinulle jotain. Kuinka onnellinen minä olisinkaan ollut, jos me olisimme voineet olla aina yhdessä. Maa olisi ollut taivas ja ihmiset enkeleitä. Kun minä nytkin voin olla joskus niin onnellinen, vaikka minä saa omistaa sinua kuin salassa. Salassa minä sanon sinulle hyvää yötä ja suutelen sinua. Ja kenenkään tietämättä sinä makaat joka yö minun käsivarrellani. Ja tiedätkö, Olavi, se on niin kummallista, että minä tiedän mitä se on, nyt aivan viimeisinä aikoina. Minä olen joskus tuntenut, niin kuin sinä olisit oikein elävänä ja lämpimänä minun vieressäni. Ja kuiskaisit, oma tyttö, oma tyttö. Silloin minä olen aina niin onnellinen. Mutta sen jälkeen minä itken niin kovin. Oli minulla vielä jotain, vaan kuinka se ei nyt unohtuikaan? Se oli. Se oli. No nyt minä sen jo muistan. Niin, se olikin siitä kaikkein kauniimmasta ja suurimmasta jota minä sinulta silloin pyysin. Tiedätkö sinä kuinka se on? Ihme on tapahtunut, vaikkei siitä muut tiedä. Minä sain sen sittenkin sinulta, sinä keväänä, jolloin minä olin niin kovin sairas. Enkä minä voisi ilman elääkään. Hän on nyt kahden vuoden vanha. Voi voi, jos sinä näkisit hänet. Sellaiset silmät, sellainen ääni. Hän puhuu aivan kuin sinä. Älä ole huolissasi. Kyllä minä hänet hyvin kasvatan ja opetan. Jokainen pistos hänen vaatteissaan on minun ompelemani, hän on kuin prinssi, ei kellään ole sellaista lasta. Me olemme aina yhdessä ja puhelemme sinusta. Äitiä minun vaan tulee sääli, kun se katselee joskus minua niin kummallisesti ja sanoo, että minä muka puhelen itsekseni. Äiti rukka. Mitäs hän tietäisi minun prinssistäni ja sen isästä, ja että minun täytyy puhella lapsen kanssa? Niin, mitäs minun vielä pitikään? En minä nyt enää muista. Minun on nyt niin hyvä olla, kun minä sain kaikki kertoa. Ja nyt tuleekin kesä. Silloin minä tulen aina iloisemmaksi. Sato juuri, ja nyt paistaa päivä, ja linnut livertävät. Hyvästi, sinä minun ainoani, minun kesäni ja aurinkoni. Elämän lankasi. Älä kirjoita minulle mitään, sillä minun on näin kaikkein paras. Kyllä minä tiedän ilmankin, et et sinä ole voinut minua unohtaa. Ja muuta minä en pyydä. Luku 28 päättyy tähän.